No niin, nyt täällä ei kyllä enää yhdellä kuralla kyllä pärjätä. Kelihän on suorastaan ihanainen, koko päivän on roilottanut vettä. Ei se mitään, meidän ei tarvitse metsään mennä. Takana malttamattomana odottaa höyrylaivan sumutorvi, että pääsisi töräyttämään Jukolan joukkueet matkaan 1800 ja risat on säntäämässä kohta metsään. Ja tämä Jukolan kylä, sehän on Kotkan moottoriurheilukeskus. Täältä löytyy motocross-rataa, speedway-rataa, jokkisrataa ynnä muuta ja lentokenttä, Kymin lentokenttä toimii parkkipaikkana, siellä riittää tilaa. Ja 15 vuotta sitten täällä Suomen Enduro-maajoukkue juhli joukkueiden MM-kultaa, eli Six Days-voittoa. Sen koomin sitä ei ole tapahtunut, mutta olisiko näin, että josko Jukolassakin nyt miesten joukkue tällä kertaa noudattaisi noita enduromiesten entisaikojen kultaisia ajolinjoja ja vaikka pärjäisi, sitä jäädään odottelemaan ja nautitaan tästä säästä. Niin kuin albatrossi ylpeänä liitää, Ylen kuvausdrooni lähestyy meidän studiota. Aurinko on laskeutunut, vaikka sitä tosiaan ei ole juurikaan tämän päivän aikana enää näkynyt. Vilkkuvat otsalamput tuovat ja luovat kutakuinkin sen Jukolan oikean aidon tunnelman, joten tästä on hyvä lähteä aivan hetken kuluttua jännittämään. Jukola siis edessä 77. kertaa. Aiemmin tänään iltapäivällä Venlojen viestissä kävi niin, että saatiin jännittää aivan ankkuriosuuden loppuhetkille asti, mutta niin vain kävi, että IFK Göteborg veikin jälleen kerran voiton. Kalevan Rastin hyvästä taistelusta huolimatta Sanna Fast oli Elisa Mattila loppuhetkillä vahvempia, eroa maalissa minuutin verran ruotsalaisten hyväksi. Mutta kyllä se niin on, että nyt täällä Kymijoen varrella on hyvä laittaa uutta matoa koukkuun. Näin kai voisi sanoa asiantuntija Antti Harju, vai mitä? No ehdottomasti, että Jukolan viestistä odotan kyllä jännittävää kilpailua. Toivon, että ratkaisut tapahtuu mahdollisimman myöhään, ehkä siinä ankkuriosuudella, ja että suomalaisjoukko olisi niissä loppuratkaisuissa hyvin mukana. Sade luo tosiaan kaiken päivää. Minkälaisen mausteen se antaa tälle yölle? No ennen kaikkea yöstä tulee varmaan pimeämpi kuin mitä se olisi kirkkaalla kelillä, ja se taas vaikuttaa siihen, että suunnistustehtävät voi näinä yön pimeinä hetkinä olla haastavia, ja sitä odotan kyllä, että nähdään tapahtumia GPS-ruudulla ja nähdään, että tilanteet vaihtelee. Naisten viesti oli aika tiukka, eikä siinä nyt isoja virheitä nähty, mutta tämä yö on semmoinen elementti, että se tuo oman lisämausteensa tähän Jukolan viestiin. Ai että. 6 kertaa perättäin on Stura Tuuna vienyt Jukolan viestin voiton mennessään Ruotsin maalle. Joko nyt tällä kertaa saataisiin toi putki poikki? No kyllä varmaan aika moni toivoo sitä, ja uskon, että nyt on niinku paikka muilla kyllä haastaa. Stura Tuunalla vähän pieniä loukkaantumisvaikeuksia ollut tässä valmistautumisessa, aivan teräkunnossa kaikki heidän miehensä ei ole, kun taas vastustajilla vaikuttaa aika hyvältä ainakin Kalevan Rastin ja Helsingin suunnistajien osalta Tiumilan viestin perusteella. No hei, ei mennä vielä suomalaisiin. Poimitaan yksi norjalaishaastaja, joka on todellakin vahvistunut tähän viestiin. Otetaan ruutuun ihan Nydalensin joukkue, joka on todellakin siis vahvistunut. Avaa meille vähän tätä. Joo, Nydalens SK on oslolainen suurseura, ja he on tälle vuodelle saanut aika paljon vahvistuksia lähinnä tuolta NT Nuin ja UK Lineen suunnalta, ja nämä kaikki vahvistukset on ihan kivenkovia. Siinä keskellä Erik Langdal Breivik on yksi maailman ehdottomasti parhaista miessuunnistajista tällä hetkellä, juoksee heillä ankkurina. Joukko on kyllä erittäin vahva, löytyy yöosaamista ja tosiaan niin kuin mainittu sieltä lopusta kova kuntoinen ankkuri, joten tässä on ehdottomasti näiden suomalaisjoukkueiden ohella yksi kovimmista haastajista Stura Tuunalla. Kovakuntoisesta ankkurista puheen ollen, hänhän on tuossa joukkueessa oikeastaan paluumuuttaja. Niina Vanhatalo tapasi hänet aiemmin täällä. Vi pratar mye sammen, så hvorfor ikke komme tilbake? Og Oslo er en bra by å løpe orientering i, og klubbmiljøet i Nydalen er jo stort, og en stor klubb i utgangspunktet, så alt legger egentlig til rette for god orienteringssatsning. Så når vi da i tillegg får inn Håvard Eidsmo som coach, og
løpende coach, så har vi et fryktelig sterkt lag. Ja. Store forventninger egentlig. Vi vet vi er gode, så vi har ikke pratet noe sånn spesifikt, men vi har lyst til å være med og kjempe helt der oppe. Og jeg har jo tenkt lenge nå, mens jeg har vært i NTNU, at Stora Tuna må ned på et eller annet tidspunkt. Og de har fortsatt et knallsterkt lag, og det samme laget som de har kjørt mange år på rad. Så de blir tøffe. Så nei, men vi har lyst til å kjempe hardt med de beste. Vi har lyst til å prioritere stafettene sterkt, og jeg tror vi har løpere som gjør det også, og som også ser gleden i å løpe sammen på stafett. Så laget er jo fortsatt relativt ungt, selv om vi er ikke studenter og begynner å bli rutinert i gamet. Så nei, vi er absolutt et storlag og største og beste i Norge, og så gjelder det å være størst og best i Norden og på Tio och Jukla också. Tosiaan, ainahan ne putket joskus katkeavat, mutta kuten jo Antti tuossa aiemmin sanoit, niin suomalaisodotuksetkin, ne ovat korkealla. Edellisestä suomalaisvoitosta, KV-voitosta 8 vuotta, sen jälkeen on ollut Stora Tunan hallintaa. Nyt Tiiumiilassa Kalevan Rasti Helsingin suunnistajat, kaksoisvoitto. Mitäs tämä lupailee? No totta kai se lisää odotuksia näiden joukkueiden osalta ja kaikki tietysti toivoo varmasti, että se Stora Tunan putki katkeaa ja sieltä suomalaisjoukkueessa se katkaisee. Ja molemmilla varmasti on siihen hyvät mahdollisuudet, mutta totta kai se vaatii koko joukkueelta hyvää onnistumista. Ja kovat ankkurit löytyy kyllä heiltäkin, Tuomas Heikkilä ja Miika Kirmula. Pystyvät kyllä vastaamaan nähdäkseni myös näiden vastustajien ankkureiden vauhtiin, että siitä se ei ainakaan jää kiinni. No hei, kuinka paljon paremmin suomalaiset tuntevat tämän maaston esimerkiksi tänään? No totta kai siitä on pieni etu, että nämä suomalaisjoukkueet on täällä pystynyt enemmän leirittämään ja harjoitusmaastoissa harjoittelemaan ja tietää vähän minkä tyyppistä maastoa on tulossa, mutta kokemus on sen opettanut, että kuitenkaan sen varaan ei liikaa voi nojata. Nämä on tullut aika vähällä tyyppimaastoharjoittelulla esimerkiksi nämä Stora Tunan kaverit tässä aika monta vuotta peräkkäin ja voittaneet Jukolan viestin. Eli enemmän se on siitä koko joukkueen onnistumisesta kiinni. Nämä kaikki joukkueet on kyllä vaikuttaa, että heillä on tosi hyvä meininki siinä tekemissä ja hyvä henki porukassa. Että se on yksi semmoinen vahvuus, mikä erottelee nämä parhaat joukkueet kyllä. Tosiaan, kovat ankkurit ovat suomalaisjoukkueilla. Käydään kuuntelemassa, millä mielin Tuomas Heikkilä lähtee metsän valloitukseen. No nälkäisenä me varmasti lähdetään, että kyllä Kymppimilasta niin kuin jäi kuitenkin pikkasen hampaankoloon, mutta kaikilla on mennyt valmistautuminen kuitenkin ihan suunnitelmien mukaan, että kyllä niin kuin varmasti jokainen jätkä niin kuin haluaa tehdä parhaansa yöaikana ja kyllä niin kuin luotan, että ne päästään mut sitten ankkuriosuudelle hyvästä paikasta vielä ja sitten toivon, että mulla pysyy sitten tällä kertaa vikoille hajoinoille asti se homma kasassa ja loppuun asti menee hyvin. Me ollaan nyt kuitenkin useamman kerran oltu siinä kolmospallilla tässä Jukolassa, että kyllä se varmasti ei niinku tyydytä meitä enää ja kakkospaikka on kuitenkin aina niin lähellä sitä voittamista, että sekään ei varmasti. Niin tuo Kirmulan ja Heikkilän kaksintaistelu Tiiumiilassa, se herättää odotuksia myös siihen, että saataisiin täällä vihdoin suomalainen ankkuri tuomaan Jukolan voitto. Nimittäin 2000-luvulla vain joukkueessa on ollut 3 kertaa suomalainen ankkuri, eli Janne Salmi, Mats Haldin sekä vieressäni seisova Tero Föör, joka on se viimeisin silloin 20 vuotta sitten vuonna 2006. Tero, miksi se on ollut niin hankalaa, että suomalaisvoittavia ankkureita ei ole nähty? No ihan hirveästi ei ole ollut niitä MM-mitalitason urheilijoita. Se on tietysti yksi asia, että jos katsotaan niitä voittavia ankkureita, niin siellä yleensä on se arvokisamitalli. Toisaalta vaikka olisi, niin jos on myös ulkomaalaisvahvistus, joka on yhtä hyvä, niin suomalainen menee yölle. Ja miksi näin? Ollaan Suomessa ja yösuunnistus on heti enemmän sitä paikallistuntemusta, tottumista siihen, että harjoitellaan lamppu päässä ja ulkomaalainen ei sitä pääse tekemään. No nyt kun näit ja seurasit varmasti tarkasti tuon Tiiumiilan ratkaisun Kirmula vastaan Heikkilä, niin antaako se sullekin, nostattaako niitä odotuksia, että tämä voisi olla se
vuosi, jolloin sä jäät jo vähän historiakirjoihin, etkä ole enää se viimeisin suomalainen voittava ankkuri? Jään ihan mielellään historian kirjoihin. Nyt meillä on vauhdikkaita ankkureita, jotka on osoittanut kypsää suunnistamista koko joukkueena. Se on se edellytys, että voitto tulee. Onko muita Heikkilän ja Kirmolan lisäksi? Eetu Savolainen olisi hurjassa kunnossa, mutta kysymys kuuluu, että ehtiikö mukaan sinne, että painetta sinne joukkueeseen, että tarjoavat hänelle paikan. No niin, Tero lähtee tästä tuonne Radio Suomen selostamoon seuraamaan, että jääkö hän sitten vieläkin viimeiseksi suomalaiseksi voittavaksi ankkuriksi vai saadaanko sinne uusi nimi, joten tästä jännäämään kisaa. Joo, tosiaan aivan hetken kuluttua kisa on valmis starttaamaan, mutta muistutetaan vielä täältä studiosta sellaisesta uutuudesta meidän Jukola-lähetyksessämme, että Yle Areenassa voit osallistua chattiin. Atte Koskinen on täällä mukana chattäämässä koko lähetyksen ajan, katsomassa, että minkälaisia Jukolan muistoja teiltä mahtaa oikein sieltä löytyä, joten osallistukaa rohkeasti, lähettäkää kysymyksiä, lähettäkää muistoja Jukolasta ja valvotaan yhdessä tämä yö. Atte, vinkit vielä, miten siihen chattiin osallistutaan? Chattiin pääsee osallistumaan Yle Areenasta ja Yle-sovelluksesta. Yle-tunnus täytyy olla ja siellä ollaan koko pitkä yö. Liittykää mukaan ja kertokaa omia Jukola-muistoja. Tero siellä jo kertokin, että hän on 20 vuotta nyt yrittänyt penkkiurheilla koko Jukolan yön läpi. Ei ole vielä onnistunut, mutta ehkä tänään on se yö. Oi, antakaa parhaat vinkit vaikka tuolta chatin kautta sitten Terollekin, niin hänkin sitten jaksaa valvoa meidän kanssamme ja teidän kanssanne koko tämän yön, joten oikein mukavaa, jännittävää, yötöntä yötä teille kaikille. Kaikki alkaa olla valmiina siihen hetkeen, kun 77. Jukolan viesti käynnistyy täällä Kymin lentokentän Kotkan moottoriurheilukeskuksen maisemissa. Koko tuo yli 1800 miehen joukko tai aloittajan joukko, toki joukossa on myöskin naisia runsain mitoin. Se on ryhmittynyt tähän loppusuoralle, joka sitten tulee myöhemmin kilpailun edetessä tutuksi. Otsalamput ovat sytytetty ja tällä hetkellä yösuunnistuskeli on parhaimmillaan. Todella pimeä yö on edessä. Vettä on satanut, kuten tuossa todettiin, useampaan otteeseen. Ja se tekee tästä kilpailusta myöskin taidollisesti äärimmäisen haastavan. Järjestävät seurat Vehkalahden Veikot ja Kymin suunnistajat. Noin 1500 talkoolaista on ponnistellut tämän viikonlopun tapahtumien mahdollistamiseksi. Ja tässä upea ryhmä lähtiöitä valmiina tuohon Jukolan viestiin. Kokonaispituus tämän yön reitillä se on 81,8 kilometriä. Ja arviolta tuo 7,5 tuntia tähän suunnilleen kuluu. Ja katsotaan, vaikuttaako sitten tuo sadekeli siihen, että pysyvätkö miehet aikataulussa. Tuossa naisten kilpailussa iltapäivällä ratamestari arvioi varsin hyvin tuo kokonaiskesto ja vain 4 minuuttia mentiin tuon arvioidun ajan yli. Ja tuota pikaa sitten tuo myrsky Sumutorvi tuolta viheltää lähtömerkin. Ja Jukolan viesti on valmis alkamaan. Ja sieltä se puhallus kuuluu ja raju kiihdytys tuosta Vesilätäköiden yli tuonne crossiradan suuntaan. Lähtösuora se kapenee aika pian tuon alkukiihdytyksen jälkeen. Siinä on tuollainen kuupare ja sen jälkeen tuota röykytystä eteenpäin, jota nähtiin myöskin JJ:n crossisuorituksessa. Ja mies oli kuin omalla maallaan tuossa ja samaa näyttäisi toteuttavan Eero Heinonen. Mies, joka paukutti tuossa 3 tonnin esteissä oman ennätyksensä menneellä viikolla ja avaa tänään MS Parman viestiä. Ja siitä lähtee Parman mies kyllä todella vauhdikkaasti. Ja sitten tuo koko 1800-päinen joukko ahtautuu tuonne lähtöviitoitukselle. Noin puolisen kilometriä matkaa ennen kuin päästään varsinaiselle suunnistuksen lähtöpisteelle, eli tuolle K-pisteelle, josta aina puhutaan. Ja tarkasti siellä jo otsalampun valossa tutkitaan myöskin karttaa, mihinkä päin sitten hetken kuluttua lähdetään. Tämä maasto, se tulee tänään tarjoamaan todella vaihtelevia suunnistustehtäviä, kuten jo iltapäivällä nähtiin. Ja kun miesten osuuspituudet ovat sitten tuolla pisimmillään yli 15-16 kilometriä, se tarkoittaa, että uuttakin aluetta sitä on runsaasti luvassa. Joka kerran tämä on yhtä sykähdyttävä näky. Edellisen kerran Kymenlaaksossa
Jukolan viestissä kilpailtiin 2011 silloin tuolla Ravioilla ja samassa paikassa myöskin vuonna 1992. Lisäksi vuonna 2005 Kouvolan suunnisteen Sippu Jukolassa miteltiin paremmuudesta tässä samassa maastotyypissä. Ja sieltä puiden lomasta joudutaan pujottelemaan ja etsimään vähän sitä väylää tuonne ja malttia on oltava. Kärkijoukkueet eivät toki halua jäädä liian kauaksi, koska tuo joukko se sumputtaa aika äkkiä tuon maaston ja siellä on sitten vaikea edetä. Vellojen viestissä nähtiin sitten tuossa ankkuriosulla, kun GPS-seurantaa enemmän avattiin, että naiset lähtivät aika jyrkästi tuosta K-pisteeltä tulosuunnasta katsottuna vasemmalle. Mihin sitten painuvat miehet, se selviää sitten tuonnempana pikkuhiljaa. Tuota karttakuvaa kilpailun edetessä avataan enemmän ja enemmän, mutta ratamestari Tuomas Mattilan juonet ovat sellaisia, että niitä ei tähän aivan alkuun paljasteta. Tässä nähdään juuri se tukkoisuus. Hyvin tuollainen tiheä paikka, sieltä pitää ikään kuin uiskennella läpi ja hermot ovat kireällä varmasti tuossa kohtaa ja nyt pitää katsoa tarkoin mihin mennään. Sade on pehmittänyt nämä urat todella liejuisiksi, vaikka olemme kangas- ja kalliomaastossa, niin nämä rehevämmät kohdat, ne ovat jauhaantuneet aikamoiseksi liejuksi paikoin, mutta kohta helpottaa. Se uskalletaan luvata miehille sitten, kun tuonne Ohrakankalle aikanaan päästään. Voittoa puolustaa siis Tuura Tuuna ja kuten todettua tuo historiallinen suora, se on nyt 6 voiton mittainen ja hyvin pitkälti myöskin tuolla samalla kokoonpanolla aivan pienin muutoksin Tuura Tuuna burlengeläisjoukkue on voitosta voittoon marssinut. Tänä vuonna he ovat ehkä hieman haavoitettuja, ennen kaikkea tietysti se, että luottoankkuri Emil Svensk on käynyt tuossa pienessä jalkaoperaatiossa vain muutama viikko sitten ja oli hyvin pitkään epävarmaa, onko Svenskin veljessarjan menestynein ollenkaan viivalla, mutta sitten kun juoksujärjestykset julkaistiin, niin sieltä Emil Svenskin nimi löytyy 5. osuudelta. Ankkuri vastuun kantaa tänään sitten veljessarjan nuorin Viktor Svensk, mutta hänelläkin on siitä kokemusta jo 4 vuoden takaa. Totisesti todellinen yösuunnistuskeli on ja Anttikin on päässyt tuolta studiosta tänne selostamoon ja 4 minuuttia on kisaa käyty. Minkälaiset odotukset on nyt tähän todella synkkään yöhön? Niin kuin nähdään tässä, niin pimeämpää on kuin olisi kirkkaalla kelillä, eli ihan täysi yösuunnistus tässä alkaa heti lähdöstä. Odotan kyllä haastavaa yösuunnistusta Jukolan viestissä ja uskon myös siihen, että jos virheitä tulee, isompia sellaisia, niin sieltä takaa on vaikea ajaa enää kärkeä kiinni. Eli ikään kuin pudotuspeliä mennään tässäkin viestissä. Tästä nähdään, kuinka joukko hajautuu melko lailla ja tuossa juoksukamerakuvassa nähtiin, että osa jatkoi tietä eteenpäin, osa teki siksakia, osa meni suoraan yli. Ja täällä ei sitten ole niin kovin kiire. On aikaa katsoa näitä reitinvalintoja rauhassa eteenpäin ja miten ylipäätänsä selviydytään tästä aloitusosuudesta. 13 kilometriä ja arvioitu aika tälle on tunti ja 12 minuuttia. Nousuahan täällä ei ole varsin paljon, eli tälläkin osuudella vain 150 metriä. Ja napataanpas kiinni yksinäiseen vihreään mieheen tuolla kuvan yläreunassa Heming ja Kasper Harlem Posser. Kasper Harlem Posser hän siellä menee ja Tiiumilassa hän juoksi myös aloitusosuutta ja aika hyvissä ajoin karkasi useiden minuuttien päähän lopulta siitä pääryhmästä. Ja kyllä hänellä varmaan vielä siellä seuralaisia on, mutta tuon pääryhmän mukana hän ei enää ole.
Yön pimeydessä tällä hetkellä otsalampujen loisteessa, mutta meidän asiantuntijamme ovat käyneet jo aiemmin ottamassa hieman selvää, että minkälaisia ratoja meillä täällä oikein on suunnistajien haasteena, joten piipahdetaanpas katsomaan, että mitä he saivat irti näistä metsistä. Yöllä hei tämmönen tasainen maasto, tosi vähän kohteita. Millä keinoilla tää selätetään? Kyllä mä tukeutuisin selkeisiin kulkuuriin. Täällä on teitä, polkujakin jonkun verran, kuviorajaa, jopa ojia toistuvalla alueella, niin näitä käyttää. Ja sitten tietysti kompassilla pitää pystyä menemään pitkiäkin pätkiä viivasuoraan. Reitin valinta. Niin, mutta onko näitä teitä hei tarjolla? Kyllähän ratamestarit yleensä pyrkii välttää. Kyllä uskon, että erityisesti niillä pisimmillä osuuksilla varmaan jossain vaiheessa voi tulla tievalintakin eteen, että käyttääkö sitten sitä aika nopeaa maasto muuten, mutta toisaalta se on aika varma. Joo, se on varma ja toisaalta sitten myös se, että kuntoilijoillahan tää on mukavaa, että välillä saa vähän tietä alle ja toisaalta niin nyt kun tää on tasainen maasto, niin onhan tää huomattavasti armollisempi muuten kuntoilijalle muutenkin. No kyllä, toi on ihan kiva pätkä oli vetää tossa. Tässä on mun viimeinen varma kohde, kivi tien varressa ja siitä suunnalla rastille. Ysi-2, oma. Ei, näytä mikä. Ei, kyllä mä lähden tästä jatkaan. 165. Hei, 165, onko? 165! Hei! Ja täällä studiossa ratamestari Tuomas Mattila katsoi hieman hymyilleen tuota meidän asiantuntijoiden seikkailua radalla. Olikos oikeita huomioita heiltä? No joo, ihan oikeita huomioita, että viimeiset varmat kohteet on tosi tärkeitä ja kyllä on pyritty reitinvalintoja tarjoamaan ja voi olla, että jollain välillä saattaa tiekin olla ainakin vaihtoehtona. No millä tavalla sinä olet lähtenyt rakentamaan tätä tämän vuoden Jukolan rataa ja kuinka pitkä työ sinulla on takana sen parissa? No tämä varsinainen ratamestarointi niin oikeastaan 2 vuotta sitten alkoi ja silloin valmistui meidän kisakartta isolta osin ja tämä on ollut sellainen 2 vuoden prosessi, jossa eka on hahmoteltu ne niin kuin alueet, mitä halutaan käyttää, tunnistettu, että millaisia elementtejä halutaan Jukolan viestiin tarjota. Ja sitten pikkuhiljaa ne suunnitelmat on tarkentunut toki yhdessä Venlojen ratamestari Janne Niskasen kanssa, ettei nyt sitten käytetä samoja uria tai samoja rastipisteitä kovinkaan paljon. No katsoit tietysti ja seurasit tuota Venlojen viestiäkin tuossa aiemmin. Miltä se vaikutti? Oliko ratamestari siinä onnistunut? No minusta oli kyllä aivan erinomaisesti onnistunut, että se millaisia ajatuksia meillä oli Venlojen viestiin, niin toteutui kisassa kyllä todella hyvin ja oli hieno seurata, kuinka jännä siitä kisasta lopulta tuli ja vielä siinä ankkuriosuuden pitkällä välillä oikeastaan ratkaisuja tapahtui, kun Göteborg sai sitten KR:n kiinni ja pystyi sitä nuoten sitten kamppailemaan voitosta. Niin oli hieno seurata, että hyvin onnistui. No voidaanko me nyt sitten odottaa, että myös Jukolassa nähdään tällä kerralla ne ratkaisut vasta siellä ankkuriosuudella? Sellaisen radakon olet meille onnistunut suunnittelemaan. No sitä on tosi vaikea sanoa, että ratamestarihan tekee radat ja pyrkii haastamaan joukkueita eri tavalla, erilaisilla tehtävillä ja lopulta ne on sitten ne joukkueet, jotka suorittaa niitä ja jos sitten on niin, että on joku joukkue, joka onnistuu tässä selvästi muita paremmin ja pääsee aikaisessa vaiheessa karkuun, niin eihän ratamestari sille minkään voi. Silloin se on joukko on selvästi parempi kuin muut. No mitä sinä haluat ratamestarina tai mistä sinulle tulee semmoinen niin hyvä olo sitten, kun sinä seuraat kilpailua? Milloin koet onnistuneesi? No koen onnistuneesi silloin, kun reitinvalintaväleillä ensinnäkin tehdään eri reitinvalintoja ja sitten sanoisin, että se rata haastaa suunnistajia sopivasti, että varmaan on ihan kiva, että tulee kärkijoukkueellekin vähän virheitä, mutta kuitenkin niin, että kaikki rastit on löydettävissä ja on niin kuin tasapuolinen kilpailu. Se on mun mielestä myös tärkeää, että kilpailu ratkaisi joko suunnistustaitoon tai sitten juoksuvauhtiin tai mielellään oikeastaan niiden yhdistelmään, mutta ei tuuriin.
No tuossa Venlojen viestissä nähtiin jo, että sinne oli kyllä rasteja piiloteltu aika ovelasti eri kivien taakse, että siellä tosiaan joutui kärkisuunnistajatkin vähän etsimään, että minkä kiven takana se oikeasti on. Minkä sellaisia jekkuja on tässä Jukolassa tarjolla? No kyllä toki on samanlaisia. Useinhan ratamestarit pyrkii laittamaan sen kohteen taakse sen rasti, jotta se ei näkyisi niin kauan. Et siinä mielessä samanlaisia jekkuja tarjolla ja ehkä Jukola pääsee tietysti vähän uudenlaisiin maastoihin myös, että siellä on sellaista hienoa korpimaastoa ja on uusi Kalliomäki ja ehkä vähän erilaisia reitinvalintoja tarjolla, että pääsee myös uudenlaiseen maastoon. Kun on vähän pidemmät osuudet, niin on enemmän variaatioita tarjolla. Kiitos Tuomas sinulle tästä vierailusta ja me lähdetään kurkkimaan vähän, että miltä siellä maastossa nyt sitten otsalampujen valossa tällä hetkellä näyttää. Ja siinä kuljetaan sitten kärkiletkoissa suomalaisessa koivikossa hoidettua metsää ja sitten päästään vähän tuollaiseen huonompaan pohjaan, missä on hoidettu myöskin metsää. Sen verran otetaan kiinni tuohon Tuomas Mattilan haastatteluun. Hän on kyllä erittäin analyyttinen kaveri, tykkää hänen tyylistään ja kun Vehkaiden Veikot on järjestämässä Jukolaa, niin ratamestarilla täytyy olla vyöllään Jukola voitto. Näin oli 2011 Janne Vekman, joka silloin vastasi radoista ja kartasta ja nyt Tuomas Mattila myöskin Jukola voittaja vuodelta 2006. Ja kyllä silloin tietysti tietää mistä puhuu, kun on myös itse huippu-urheilijana ollut menestymässä ja voittamassa Jukolan viestiä. Kyllä totta kai ja varmaan aika hyvä keskusteluyhteys tässä ratamestari ja kartantekijän välillä myös. Jos Tuomas jotain korjauksia Jannelle on ehdottanut, niin Janne on ne varmaan tehnyt, että joukkuekavereina olivat silloin tässä Jukolan viesti voittaneessa joukkueessa. Ja se on juurikin se kerta, jolloin viimeksi suomalaismiesankkuri on juossut voittajana maaliin Tero Föör vuosi 2006 ja silloin kilpailtiin Salossa. Silloin muuten aurinko paistoi, oli todella helteinen kilpailu viikonloppu. Nyt ei ole helteistä tietoakaan. Katsopas tuota ilmakuvaa, jos arvioidaan, niin aika leveälle on nyt tämä veljesten ryhmä kyllä tässä hajautunut ja se kertoo todennäköisesti myöskin hyvistä hajonnoista, mutta onko siellä yksi yksittäinen valo nyt hieman karussa tuolla aivan kuvan vasemmassa reunassa? Vielä on vaikea arvioida ennen kuin saadaan sitten todellinen tilanne tuolta väliaikarastilta 2,8, että miten tämä kilpailu on käynnistynyt. Ja vaikeahan se on vähän suuntia tästä, että kuka on menossa mihinkin, mutta on totta, että yksittäinen valo siellä menee, kuin myös tässä alareunassa äsken pilkotteli. Mutta tuo pääletkan paikka lienee aika selviö. Sieltä tullaan yhtenäisessä jonossa, mutta vielä kun tuonne taustalle katsellaan, niin siellä vilkahtelevat nämä huipputehokkaat nykyiset otsalamput kyllä todella pitkällä matkalla. Ja kyllähän se yleensä se totuus on se, että jos tässä kärki juoksee tämän 13 kilometriä hieman yli tuntia 10, niin siellä valtaosalla se osuusaika alkaa 2, jopa 3, kun puhutaan tunneista. Ja sitten ollaan ensimmäisellä väliaikarastilla ja Junnu Vainion teemassa mennään ja se on Maininkin rasti tänään, joka avaa tämän Jukolan viestin väliaikapisteiden läpikäynnin ja onko se yksittäinen valo mahdollisesti Hemingin Kasper Fosser kohta nähdään vai onko joku muu tehnyt sankaritekoja tässä vaiheessa? 16 minuuttia täyttyy. Tuo kuvan perusteella näyttäisi, että maastossa on kovinkin valoisaa, mutta kyllä tästä selostamon ikkunasta kun katsellaan tuonne kisakeskuksen yli, niin kyllä yö on aika lailla pimeämmillä. Aurinkohan laski 22.41, mutta ei se ole oikeastaan tänään edes noussutkaan. Ei se ole Heming, vaan se on Tullinge SK ja se on Simon Imark. Toinen näitä yösuunnistuskuninkaita suurviesteissä. Tullinge SK on laittanut myöskin kovan kärjen tuohon alkuun ja Imark on nyt nykäissyt tuollaisen arviolta puolen minuutin kaulan muihin. Todennäköisesti täältä taustalta nähtiin, että siellä yksi valo menee edellä, mutta aika työlään oloista maastoa ennen tätä rastia. Joo, kyllä siellä taistelun ääniä kuuluu. Keppi katkeaa. Nyt tulee aika iso porukka tähän rastille ja onko Kasper Fosser siinä
kärkipäässä tätä porukkaa. Vihreää paitaa katsotaan kyllä. Ja Turun suunnistajien 2. Sitten Kalevan Rasti Pasanen loistavasti. Kouvolan suunnistajat 5. Suomalaisia Lahden suunnistajat Espoon Akilles 10 parhaan joukossa. Sitten ruotsalaisjoukkueita siinä isompi ryhmä. NTNUI Norjasta siellä 14, 50 sekuntia kärkeen. Pyrintö 17, 52. Antti Saikko siinä vie viestiä. Sitten katsotaan eteenpäin. 30 joukkuetta mahtuu suunnilleen tuohon minuutin sisään. Niko Falken juuri 30. Siinä Nydalens, siellä 33, yksi suurimmista voittajasuosikista, ellei jopa suurin, kuten tuossa ennakossa kerrottiin. Ja Ko Göteborg myöskin siinä kävi rastilla ja nyt rullataan aikamoista vauhtia tätä listaa eteenpäin. Sveitsiläinen Ua Norska, siellä 49, siellä Daniel Hupman tänään myöskin mukana, ainakin alkuperäisen juoksujärjestyksen mukaan. Paimion Rasti 59, 1.27 ero kärkeen. Helsingin suunnistajan 1 ja 2 nyt peräkkäin, sieltä 64 ja 65. Nyt on aivan yhtenäistä jonoa tässä kohtaa, kun mennään 2,8 kilometrin kohdalla. Ja miltä näyttää, Antti, onko siellä jotakin putoamisia nyt tässä kohtaa mahdollisesti tulossa? Samalla kun sieltä poimitaan joukkue 99 Ski-O Babes, joka on norjalaisten naishiihtosuunnistajien joukkue, myöskin hyvässä vauhdissa kulkee siellä tällä hetkellä. Ikaalisten nouseva voima ei vielä ole leimannut tässä ensimmäisellä väliaikarastilla. Juho Ylisellä on ehkä jotain pieniä ongelmia. Siinä hän leimaa 2.02 kärjen jälkeen. 109. Alden SK 117. Kangasala SK siellä 120. Kangasalla käytiin historian suurin Jukolan viesti. Tämä Kotka-Jukola on tähän mennessä järjestetyistä 3. suurin, kun peilataan tuota osallistujamäärää. Saksalaisjoukkueita OSC Hamburg. Siellä aikaisemmin oli jo yksi saksalaisjoukkue hyvin reilusti 100 joukossa. Tuuri Haukat 147. Tyrvää voima myöskin siinä. Tuuri Haukoilla siellä Niklas Pick vie viestiä. Ja näin tasaisesti etenee 169. joukkue on takavuosien voittojoukkue Pekkelaaket, jonka naisjoukkue kammoitteli hyvin tänään iltapäivällä tuossa viestin ennen kaikkea alkuvaiheessa. Savon suunta sieltä 182. ja kohta täytyy 3 minuuttia ero kärkeen. Ja katsotaan mikä joukkue on sitten 200. Se on Kortesjärven Järviveikot Pohjanmaalta. 307 on Kortesjärven ero kärkeen ja Jaakko Alalantela siellä vie viestiä. Ja Enskadenkeli tuttu joukkue jo takavuosilta siellä 217. Siellä Petri Saari vie viestiä. Tämä joukkue koostuu Ensio Saaren jälkeläisistä ja heidän sitten puolisoistaan, jos oikein on ymmärtänyt. Näin etenee viesti 238 UK Trian. Eroa kuitenkin tässä vaiheessa kertyy sitten jo 4 minuuttia. Hetken kuluttua lähestytään sitä 300 rajapyykkiä. Kärki painelee jo kaukana, on mennyt kohta seuraavan kilometrin eteenpäin, koska tähän laskettiin tälle osuudelle kilometrin valiksi 5 minuuttia 31 sekuntia. Ja se on kovaa yösuunnistusvauhtia. Mitä luulet, Antti, muuttaako tämä sadekeli nyt miesten etenemistä tällä aloitusosuudella? Kyllä voisi ajatella, että se pikkusen hidastaisi niistä lasketuista aikatauluista. Toki tuolla mennään ryhmässä kovaa, mutta veikkaan, että jonkun verran ehkä aikataulusta voitaisiin jäädä tällä osuudella. 300 joukkue oli Pohjalan pojat. Ja kyllä siellä kova meteli on tuolla rastilla, siellä koodia huudellaan kielellä jos toisella, jos siinä sattuu vaikka joukkue tai seuratoverit peräkkäin, niin jonkunlaista yhteistyötä näyttäisi olevan käynnissä.
Ja terkkuja kotiin aina perinteisesti, ja nehän menevät perille, kun siellä Jukolan veljekset ovat tosi toimissa ensimmäisellä osuudella, ja siinä tuo kärjen tilanne. Ja Simon Imark, Tulling SK, pienessä karussa, 37 sekuntia ennen Turun suunnisteen kakkosta, ja osuuden ehdoton ennakkosuosikki Hemmingin Kasper Harlen Fosser siinä sitten heti tuntumassa. Ja tästä listaa eteenpäin. Tampereen Pyrinöltä hyvä avaus tähän kohtaan, Antti Saikko siellä 16, ja hieman yli 20 joukkuetta mahtui tuohon minuutin sisään. Poimitaan sieltä GRK Infra Oy Topias Kemppi, joka myös talvisin kulkee erittäin hyvin suksella, ja Haakabyyn Jerker Lysel vuodesta toiseen, kohta melkein voi sanoa vuosikymmenestä toiseen, sitkistelee tuolla aloitusosuna Jukolan viestissä. Ja sitten on Antti tuollainen reitinvalinta väliä. Aika kiltisti näyttäisivät miehet nyt pakittavan tuohon tielle takaisin ja lähtevät kiertämään tuonne Pahavuoren suuntaan tuolta Metsäautotie ja juomapisteen kautta. Joo, se tie on siinä sen verran lähellä kuitenkin, että käytännössä nämä kaikki joukkueet taitaa sen valita, ja tuolta sitten varmaan linjan kautta nostavat tonne Kutosrastille. Tässä nähdään Kalevan Rasti ja Tampereen Pyrintö näistä GPS-joukkueista tuolla kärjessä, ja Kasper Fosser ja Hemming. Siellä vähän taaempana oli itse asiassa näiden joukkueiden kanssa yhdessä siellä väliaikarastilla, että onko Kasperilla sitten joku virhe tullut tässä. Uskon, että vauhti kyllä ainakin hänellä aika kovaa. Tässä ei näy ikallisten nousevaa voimaa, ei näy myöskään Stora Tunaa näissä kuvissa, ja taisi Nydahlenkin olla vähän taaempana, eli aivan nappi alku näillä kovilla joukkueilla ei ollut. Ja mehän emme tosiaan vielä tässä kohtaa tiedä sen tarkemmin, mitä tuossa Viitosrastia ennen on tapahtunut, mutta tämä karttapala meille tarjoillaan, ja suomalaisittain hyvältähän se näyttää. Kalevan Rasti, Ville Pasanen, Tampereen Pyrinön Antti Saikko tämän kuvan perusteella kulkevat siellä kaikkein vauhdikkaimmin. Mitä sanoisit tuosta Rastin välin loppuosasta samalla, kun saadaan sinne myöskin Nydalen, Stora Tuna sekä Nouski ja Paimion Rasti myöskin kuvi? No kyllä mä nyt kääntäisin risteyksestä vasemmalle ja leikkaisin sitten tuonne linjan yli, ja sellaista kohtaa tuonne mäen päälle, mistä sieltä nyt pääsee. Aika louhikkoinen on tuo suoraan länteen tuosta Kutosrastista, mutta hieman sitä ennen aika jyrkästä kohtaa se joutuu ylös joka tapauksessa menemään. Jäädään odottelemaan, miten matka jatkuu. Näin on yö tummunut tuolla Kotkan taivaalla, mutta mehän olemme viettäneet täällä jo pitkää päivää, ja lentävä reporterimme Jussi Jäkälä on ehtinyt tutustua tähän alueeseen jo hyvinkin laajasti. Aiemmin päivällä hän kävi tsekkaamassa jonkun uutuuden. Mennään katsoa, että mitä se Jussi oikein löysi. Käyn Ahon laitaa, minä ilman paitaa, riimitteli paikallinen legenda Junnu Vainio aikanaan. Nyt ei olla Ahon laidalla, vaan Lammen laidalla, idyllisesti rantakoivun alla. Pahus soikoon, kun aurinko varjo unohtui kotiin, mutta onneksi sitä nyt ei ihan just sillään tarvita. Tässä takana sitten tämmönen idylli, nimittäin poikkeuksellinen uimapaikka järjestetty tänne suunnistajille. Saa nähdä, minkälaisessa käytössä se on. Ollaan ihan niin kuin ensikorkkaajat täällä nyt, ja tässä on vieressä semmonen henkilö, joka tietää varmaan tästä taustasta. Eli mikäs tässä on, Jouni Ruotsalainen, kyseessä, että onko tämä tehty nyt vasetin tätä varten vai onko lampi ollut jo pitkään? No on ollut pitkään, 40 vuotta, että meillä on Jukolassa kierrätys- ja vastuullisuusteema, ja sitten kilpailujohtaja asetti kovat haasteet, ja otettiin vuonna 1986 käytössä ollut Finn 5 rastiviikolla käytössä ollut pesupaikka. Silloiset suunnistajat ovat käyneet tässä oman suorituksen jälkeen peseytymässä. Onko 40 vuoden takainen pesuvesi tuolla vai onko ehkä kierrättänyt? Meillä on hyvä järjestelmä tässä, eli meillä on porakaivo, mistä me pystytään koko aika lisää pumppaamaan, ja meillä on purkuputki, kyllä se kiertää ja puhdistuu. Ja sitten jos oikein näen, niin onko tuolla ihan, siellä on muuten Baywatch-tyyliin rantavahtikin tuolla vastarannalla, en tiedä näkyykö, mutta vilkutatko vahti, oletko hereillä? Jos testataan nimittäin, niin turvallisempi olo. Mites onko kuinka syvä ja onko äkkisyvää tai viettääkö ihan silleen matalaan tyyliin, että millä mielellä jos sinne uskaltautuu? Uskaltautuu. Turvallista on. Hyppääminen on kielletty niin kuin yleensäkin uimapaikoilla. Ja
1,5 metriä vettä ja se on suurin piirtein tasapohjainen, että veden syvyys on keskiarvolta 1,5 metriä. Just. Ja oliko näin, että tosiaan niin olitte jopa testannut, että vesi on puhdasta, että jos menee vähän nenään, niin ei haittaa? Kyllä. Eli tämä on tyhjennetty aikoinaan tässä kevään aikana ja sitten ruvettu pumppaamaan ja täyttämään. Kotkan kaupunki on ottanut tästä vesinäytteet ja puhtaaksi uimakelpoisiksi todenneet. Just. Ja onhan teillä täällä lämmitys? On. Ilman muuta. Mitä epäilet? Sittenhän me uskaltaudutaan ehkä tänne. Miltähän tää... Meninköhän lankaa? Mut oho, kengät lähti, mut ei se mitään. Urheus on kova sana. Vesi on raikas ja märkä elementti. Siirrytään kuivempiin olosuhteisiin. Tasan kello 22 siepataan kartat ja Jukolan veljekset juoksevat kuin jänikset ja villit oinaa. Otsalamput sen kun loistavat. Kyllä, täällä on aivan pimeää. Taisi Jussi tosiaan ottaa tuon lyhyemmän tikun, kun arvottiin näitä työpisteitä. Täällä on kiitos oikein kuivat olosuhteet tässä Ylen lämpimässä studiossa. Otetaan Atte sun kanssa täältä pikku chatit. Nimittäin Totta sinä kai. vastaat chatista, joka on uutta tässä Jukolan viestin yhteydessä. Eli te voitte osallistua lähetykseen. Lähettäkää Jukola muistoja, ehkä vinkkejä, miten pysytään koko yö hereillä ja mitä oikeastaan vaan. Vai mitä Atte? Kyllä vaan kannustuksia niille omille suosikkijoukkoille, ketkä täällä metsässä on. Ja voi lähettää terveisiä ihan muille seuraajille siellä ympäriinsä, että tervetuloa osallistumaan, olette kisakeskuksessa tai sitten seuraatte kotona. Tänne on porukka tullut tosi aktiivisesti mukaan ja hienoja tarinoita, ollaan tullut kannustuksia joukkueille niin kärkipäästä kuin sieltä sitten ehkä myöhemminkin. Löytyykö sieltä jotain kivaa? Ainakin siellä on ollut äänestys, että minkä maalainen joukkue voittaisi, kehen meidän chattaajat uskovat. Kyllä chattajat uskoo suomalaismenestykseen, että reilusti suurin osa oli sitä mieltä, että suomalainen joukkue vie tänä vuonna voiton Jukolassa. Venloissa oli jo lähellä ja silloinkin suomalaisiin uskottiin. Että kyllä se tällä kertaa meille kääntyy. Hyvä. Ei muuta kuin osallistukaa rohkeasti tähän lähetykseen ja me lähdetään taas katsoa, että mitä siellä metsässä oikein tapahtuu. Ja täällähän tapahtuu 4,7 kilometrin kohdalla ja Fosser on ottanut tässä kohtaa ohjat ja kiire tuntuu miehillä olevan. Siinä perässä tulevat Ukopa Norhus, Tulling SK, Hagaby, eli nämä samat Imark ja Lyseli, jotka poimittiin tuolla ensimmäiselläkin väliaikarastilla. Parhaana suomalaisena nyt 6. Tampereen Pyrintö Antti Saikko. Sitten Lahden suunnistaja Filip von Arx ja Kalevan rastin Ville Pasanen siinä peräkkäin sieltä 9 ja 10. Ja kun listaa mennään eteenpäin, sieltä löytyy Kouvolan suunnistajat heti myöskin tuosta tuntumasta sekä hiiden kiertäjä Teemeli Suominen 17 sekuntia kärjestä, siellä 15 ja kyllä tässä edelleen tasaista vauhtia letka tulee. Ikaalisten nousea voiman kakkosjoukkue siinä Pyry Vilman siellä 28 ja Helsingin suunnistajat käy ja Arttu Syrjäläinen. Hyvät on asetelmat tällä hetkellä myöskin HSM-miehillä. 42 sekuntia on ero kärkeen. Mutta aivan samaa tahtia ei nyt miehiä tule kuin tuossa ensimmäisellä pisteellä. Nyt 45 joukkuetta suunnilleen mahtuu tuohon minuutin sisään ja poimitaan siitä HSN 2 myöskin Matias Peetteri, tavaltalaissuunnistaja. Sitten on Stura Tuunanvärit siinä Ulle Kaalered 1.14, siellä 53 ja Nydalensin Jon Aukrust Osmuen siinä tuntumassa tarkkailee samoin Haldenin Timo Tantanini. Mutta edelleen Ikaalisten nousevan voiman ykkösjoukkuetta tässä odotellaan. Eikö niin, Antti? Että ei kyllä Ylinen kävi. Meni. Kyllä meni Ylinen aivan oikein. Katsoi huonosti. 52. 1.10 eli kyllä siinä samassa ryhmässä. Se on oikeastaan samankaltainen nyt se ero kuin se oli siinä GPS-karttakuvassa, jota nähtiin ennen tuota Jussin uimamaisterin näytöstä. Siinä ei sitten minkäänlaisia virheitä kärkipään suunnistajille tullut tuolla kalliolle nousussa, vaan ja aivan tyylikkäästi etenivät siitä. CV Dahlens numerolla 25 siinä kävi myöskin rastilla.
Ja nyt 100 joukkue, Rajamäen rykmentti on 2.05 kärkeä jäljessä. NTNUI 113, eli siinä on nyt tullut pudotusta ja tuo GRK Infra Oy ja Topias Kemppi siinä tuntumassa edelleen. Sitten Malungs, UK Skogsmodern näitä pieniä numeroita numerolla 12. Nyt sijoitus on 119, 2.36 on ero kärkeen. Ja tämä on se Norppa-rasti nyt hieman eri kulmasta kuin mistä näimme naisten iltapäivällä tuohon rastille tulevan. Siinä Valkeakosken Hakaa siellä 135 seuran kakkosjoukkue menee, siellä on vähän edellä. Tosta lähtee Team 139. Uko Delsel 150. Yleensä hieman paremmin viihtyy nimenomaan tuolla Tiiumilan viestissä. Taperen Pyrinen kolmonen, siinä Angeneven ankkuri siellä 166. Yhtenäistä letkaa on, kuten odottaa sopii tässä vaiheessa. Tämä Kymin lentokentän maasto, se on ollut arvokisan näyttämö aikaisemmin. Jussi viittasi tuossa Finviis-suunnistusviikkoon vuonna 1986, mutta on täällä suunnistettu SM-viestiä 1975. Se oli tuolla kyseisellä Finviis-rastiviikolla toimitsijana. Toki mitään vaativia tehtäviä 8-vuotiaalle ei vielä silloin annettu, mutta näin muistelen. Oliko mahdollisesti samanhenkinen rantavalvoja kuin tuossa Jussin insertissä? Se voi olla. 200 joukkuetta on ohittanut tämän pisteen 200 joukkue. Siinä on Kristiansand UK ja Kasper Hot. Kristiansand on näitä menestyneitä norjalaisjoukkueita. Siltä löytyy voitto. Ja toinenkin tuolta 2000-luvun puolelta 2009 ja 2015, mutta enää ei Kristiansand ole takavuosien loistossa. Ja sellaista aaltoliikettähän tämä on, eli kun tuossa mainittiin muun muassa se, että Halden ei ole ehkä tänä vuonna aivan niin kova. Heillä myöskin heidän ykkössuunnistajansa ainakin tietyllä mittarilla on Aaro Aho, ja Aaro juoksee näissä Suomen viesteissä Valkeakosken Hakan väreissä. Halden on yksi menestyneimmistä seuroista historiassa, 7 voittoa. Kyllä se on juuri näin, että joukkueilla aina välillä on niitä allaharjoja ja välillä niitä pohjia. Ja kuka ne pohjat nopeiten selvittää, niin tietysti siellä on mahdollisuus silloin menestyä, mutta tällä hetkellä Halden on siellä sanotaanko noin 10 paikkeilla maksimissa ja Kristiansand vieläkin kauempana, että Norjan ykkösseura on tällä hetkellä ehdottomasti Nydalen SK. Ja ennen Nydalen SK:ta se oli ehkä NTNUI, joka ylsi 2 Tiiumilan voittoon, mutta kuten tuossa alkustudiossakin totesitte, niin sieltä Trondheimin Teekkari-seurasta on urheilijoita täksi kaudeksi vaihtanut ja Nydalens oli yksi, joka sai erittäin kovia vahvistuksia, muun muassa Erik Langedal Breivikin. Tuolla ensimmäisellä väliaikaisrastilla, kun kärki siellä kävi 20 minuuttia sitten, niin tällä hetkellä 1480 joukkuetta on jo leimannut sen pisteen, eli kyllä sillä hyvin matka taittuu. Kaiken kaikkiaan siis 1867 joukkuetta ilmoittautui tähän Jukolan viestiin. 20 eri maasta joukkueita on mukana. Se kertoo myöskin Jukolan suosiosta näiden Pohjoismaiden ulkopuolella, jotka tunnetusti ovat perinteikkäitä suunnistusmaita. Ruotsista, Norjasta tietysti suurin joukko näitä ulkomaalaisia vieraita. Ruotsista 168 joukkuetta ja Norjasta 70 joukkuetta. Ja täällä mennään mustikavarpujen seassa ja koitetaan saada siitä kiinni. Oliko Lahden suunnistajien paita sinne katoaa katajien keskelle ja jossain miehet ovat nyt matkalla. Ja kun siellä kotisohvilla tai missä ikinä seuraattekin tätä lähetystä, niin todellakin tässä ei voida tätä karttakuvaa aivan rajattomasti teille näyttää, vaikka se kovin kiehtovaa olisikin, koska käytössä on tämä hajontamenetelmä, mikä tarkoittaa sitä, että
tietyt osuudet ovat keskenään niin sanottuja hajontapareja, eli siellä juostaan hieman eri rasteja eri osuuksilla ja sitten aikanaan nämä hajonnat yhtyvät ja silloin sitten voidaan paljastaa, että minkälaista se suunnistus missäkin kohtaa oli. Näin saadaan tämä iso joukko suunnistajia tekemään omaa työtä ja hajautettua ja sitä taustaa vasten tosiaan hieman pidämme vielä salaisuuden verhoa yllä, kun seuraava väliaikapiste meitä odottaa 6,1 kilometriä. Se on nyt se Albatrossi, jota Inkakin siellä tapaili. Jonkun verran ollaan tuota ratamestarin arvioimaa aikataulua jäljessä tässä vaiheessa, mutta sieltä pikkuhiljaa lamppujen valokeilat hohtelevat näiden puiden runkojen väleistä ja sieltä kärki on saapumassa. Koitetaan paidan väristä poimia. Kyllä se Fosserin tyyliltä näyttäisi, tuo oikea käsi tekee sen tyyppistä liikettä ja vihreä-valkoinen Hemingin paita mielestäni on tulossa. Joo, kyllä oot ihan oikeassa, Kasper Fosser. Siinä lähestyy rastia Jukolan viesti kärjessä. Kyllä tämä varmasti jonkun verran tämä Fosserin valinta tähän ykkösosuudelle saattoi vaikuttaa tiettyjenkin joukkueiden juoksujärjestyksiin, koska tässä olisi nyt tarjolla hyvää kyytiä. Tiumilassa hän repäisi useamman minuutin ero seuraaviin, vaikka oli päiväosuus ja huomattavasti lyhyempi. Siinä tullaan nyt Tullingen ja Haakapyysinä tuntumassa, sitten Pieni Rakko ja Tampereen Pyrintö ja Kouvolan suunnistajat. Hienosti Tuomas Outinen tuo nyt Kouvolan viestiä tässä kohtaa siellä 5. Sitten Järla, Kalevan Rasti ja Ville Pasanen, Lahden suunnistajat Filip von Arx ja UK Kolmoden, Emil Jungemyr ja sitten hetkeksi Letka poikki. Eli kyllä siellä jotain on tapahtunut tässä taustalla, kun oltiin hetken aikaa tunnelmoimassa näitä menneitä asioita, niin siellä miehet todennäköisesti olivat hajontojen kimpussa. Ja sieltä tullaan sitten seuraavien toimesta. Ja vähän meinaa haksahtaa siinä suunnista ja katsoo tuonne tulosuunnastaan oikealle. Växjö, sitten KV, IFK Göteborg, UK Ravinen, Göteborg Majorna, Panorhus, Göingarna, Ikaisten nousevon 2 ja Vilman edelleen. IL Tyrving, viivuuden yllättäjä, Uppsal, Lidingö, Tyrvingin 2, Haldenin 2, nämä Sparma, Espoon Akilles edelleen hienosti. Ja Espoon Akilleksella viestiä vie Pyry Riissanen, kova hiihtosuunnista ja hiihtäjä. Fysiikka ainakin riittää. Sitten tulee iso ryhmä. Tässä on nyt selkeästi tällainen pääryhmä. Poimitaan sieltä. Sillä kävi Helsingin suunnistaja Tarttu Syrjäläinen myöskin hyvin siinä. Kalevarasti 2. Eero Sorsa siellä nähtiin. MS Parman 2. Apo Viippola ja niin edelleen. Stura Tuuna siellä 47. Nyt Ulle Kaalereet 1.44. Ja Ika oli sitten nouseva voima siinä tuntumassa. Samoin Nydalens. Eli tämä kolmikko on nyt selvästi löytänyt toisensa ja yli sen taktiikat tuntien, niin kyllä hän pyrkii varmasti pitämään tietyt paidat edessä, jos vain hajonnat napsuu samoihin. Joo, hyvin pitkään ovat liikkuneet siinä samoilla haminoilla kuin myös Helsingin suunnistaja Arttu Syrjäläinen aika pitkälti ollut samoilla paikoilla siinä heti kärjen takana seuraavan porukan kärkivaiheella. Ihan hyvin vaikuttaa olevan kontrollissa näillä kaikilla kovilla joukkoilla. Toki Nydalens, Stura Tuuna siellä hieman taaempana, mutta ei ero mitenkään räjähtänyt ole. Ja monesti tässä aloitusosuudella nähdään ennen kaikkea näistä ennakolta vähän heikommista tai kevyemmistä seuroista ne kovimmat suunnistajat, kuten nyt Heming on ehdottomasti tehnyt, samoin kuin tuossa totesimme tuon Simon Imarkin tilanteen, eli Tullingen SK. Ja sitten nuoria suunnistajia on monesti keikkunut aivan kärkisijoilla ja katsotaan sitten saadaanko hieman kiinni tuossa myöhemmin myöskin näitä aloittajia. Stura Tuunan 2. tänään Anton Sjöqvist, joka on aikanaan ollut myöskin ykkösjoukkueessa mukana. Nyt on 2.55 ero kärkeen. Navi ja Jere Pajunen siellä vilahtaa myöskin. Sitten rastille sukelsi Rajamäen Rykmentti ja Sander Vaher. Kun näitä suomalaisia sieltä poimitaan ja odotellaan tuo 100 vielä tuosta täyteen ja katsotaan sitten mikä aikaero on. FK Herkules on 98. ja sieltä saadaan sitten 100 joukkue ja sehän on
liettualainen Atsuolas. 3.38 kärjestä. Falun Tiisvilde viime vuonna yllätti, mutta nyt 102. ja ehkä Tiisvilden osalta myös hieman se, että heillä ei ole enää aivan samankaltainen tasoinen joukkue kuin vuosi sitten. Se näkyy nyt jo tässä aloitusosuudella. Ja siellä jollakin on nyt kyllä hankaluuksia. Tultiin rastille ja nyt on kartta levällään ja lähdetään takaisin. Ja tuo on aina, se on karmea tilanne suunnistajalle, kun ollaan yhtenä rastilla ja muut karkaavat eteenpäin ja sieltä on ilmeisesti edellinen vielä hakematta. Tässä 6,1 kilometrin tilanne vielä kertaalleen, kolmikko hieman irti. 10 sekuntia perässä sitten Tampereen Pyrinnyn johdolla tämä iso ryhmä ja sieltä sitten reilu minuutti kärjen takaa löytyvät myöskin suomalaisjoukkueesta KV sekä mikä oli sitten nousevan voiman kakkosjoukkue. Eli siinä on nyt tuo 9 joukkuetta puolen minuutin sisällä ja se on se kärkiryhmä ja nyt sieltä avautuu sitten Antti ensimmäinen oikein tällainen kunnon pitkä väli ja käytäpä siinä sitten suunnistusanalyysiä, mistä tämä väli pitäisi toteuttaa. Siinä on tuo Saarijärvi keskellä rastiväli ja vähän niin kuin blokkaamassa sitä suorempaa reittiä. Itse näkisin kyllä tässä ensimmäisenä tulee silmille tämmöinen oikean kautta lopussa polkuja vahvasti hyödyttävä reitti tonne 12. Tämä on varmaan se, minkä itse ottaisin. On täällä toki tämmöinen vasen reittikin, joka myös pikkusen pääsee hyödyntämään polkuja loppuvaiheessa tonne rastille, mutta kyllä ehkä itse valitsisin tämän rastivälin suunnassa oikeaa, eli tässä kuvassa alakautta menevän reitin. Ja siinä rastilla 11 oli aika valmiina kyllä monella suunnistajalla reitti, joten katsotaan sitten mikä on tuo toteutus, mutta Jussilla on siellä jälleen jotain hauskaa meille, mennäänpäs katsomaan. Pojat, ei muuta kuin musaa. Who'll Stop the Rain, kuka pysäyttäisi sateen, ei paremmat lyriikat voisi olla täällä kohdallaan. Markku Pakkanen, Eino 50V ja ymmärsin, että se on siis bändin nimi, mutta myös suunnistusjoukkueen nimi. Ja onko tämä teidän tukikohta? Tämä onkin aika vähän makea teltta. Joo, kyllä tällä kelillä sopiva tukikohta ja todellakin Eino yhtyeemme Timo Nyman, minä ja Pekka Nyman, Tuomo Nurminen. Meidän yhteinen taival on 50 vuotta vanha ja tänä vuonna ollaan Jukolan viestissä. Onko tämä ensimmäinen kerta vai kuinka mones? Tämä on eka kerta ja varmaan vika kertakin, mutta ei nyt luvata mitään liikoja. Mutta mulle 5. kerta, mutta Timo on ensimmäistä kertaa mukana. Niin oliko näin, olen ymmärtänyt, olet ollut kansanedustaja, niin siellä sitten vähän niin kuin ylemmän tason joukkueessa olet Jukolassa pistänyt menemään aikaisemmin? No 3 kertaa eduskunnan joukkueessa kyllä, mutta minä luulen, että Eino pesee tänä vuonna eduskunnan joukkueen kyllä mennen tullut. Kyllä, kyllä. Ja sitten oliko näin, että teillä ankkurina, sieltä löytyy sitten taas nimittäin tangon kuningatar Aino Niemi noin 10 vuoden takaa. Ja oliko hänellä niin kuin kovat pohjat tähän lajiin? No lajipohjat on kohtuulliset, mutta tangopohja on tietenkin kova. Ja Aino KK-pelissä tavattiin tuossa talvella, niin Aino kysyy mukaan, niin oli heti innokkaasti mukana tässä tukemassa Einon 50-vuotis taivalta. Eli siis KK-pelissä värvättiin Aino? Joo, kyllä. Aino on urheiluihmisiä, hän seuraa kaikkia lajia paljon, niin me tavattiin KK-pelissä, kun ollaan saman kylän ihmisiä, niin sieltä kysäsin, niin siitä lähtien meillä on myös tuossa takapenkillä Antti Haapaniemi, että sekin värvättiin KK-pelistä, että KK menettää paljon. Kyllä, kyllä. Niin, Timo, sulla oli joku spesiaali vielä. No joo, me oltiin 40 vuotta sitten soittamassa häät ja tämä on omistettu hääparille Tarja ja Timo Piesanen. Ja oliko näin, että he on täällä Jukolassa nyt? He ovat täällä ja tämä oli heidän häävalssi. No pistäkää menee. Näihin kuviin ja tunnelmiin.
No niin, ja sinne valssin tahteihin yölinnut jäivät, ja täällä on kyllä todelliset yöhaukat iskemässä aivan muuta tahtilla joku valssia. Ja nyt nähdään Antti Harjun mielenkiintoinen toteutus tässä. Suurin osa ryhmästä lähtee sinne hieman oikeanpuoleiseen, mutta mitäpäs tekevät Kasper Fosser, Antti Saikko ja Ville Pasanen sinne Saarijärven pohjoispuolelle? Joo, mielenkiintoinen reitinvalinta kyllä tällä kärjessä etenevällä ryhmällä. Et tuo ei välttämättä ole ihan kaikkein nopeakulkuisinta tuossa linjojen jälkeen tuo reitti tuolla, ja uskon, että nyt tämä saavuttaa tämä isompi ryhmä täällä varuudun alalaidassa tätä kärjessä menevää porukkaa. Et he joutuu kohta kyllä aika tukkoselle alueelle. Ja tuota vauhtia Hemmingin on johdolla siinä. Kasper Fosser, mitä on seuraillut, niin ei ole kyllä yhtään tyyppimastoreenia ennen Jukolaa tehnyt. Tuli aika viime tingassa tänne, ja sen verran ehkä olisi voinut käydä haistelemassa, että minkälaisia on noi vihreät täällä päin Suomeen. Ne on aika reheviäkin tähän aikaan vuodesta. Nyt on alla tällä Göteborg, tuossa ensimmäisenä taitaa olla, vai onko KV, niin tällä porukalla on nyt oikeastaan koko loppumatkan allaan ensin tie ja sitten hyväkulkuinen polku. Jännä nähdä, kuka leimaa ensimmäisenä rastilla 12. Jos tuota vauhtia hieman arvioidaan, niin tuo GPS-hännän pituushan sen kertoo. Se on 15 sekuntia. Mitä lyhyempi häntä, sitä hitaampi on tällä hetkellä etenemisvauhtia. Kun verrataan tämän kolmikon vauhtia nyt täällä etelässä tai alareunassa menevään isompaan ryhmään, niin kyllä siellä on tällä hetkellä käytännössä lähes tupla vauhti nyt tällä polkuporukalla. Ja tuolta rastinottokin Fosserin ryhmällä on aavistuksen haastavampi, koska nyt iso ryhmä kiertää ja ottaa tuosta tuon maaston ensiapupisteen varmasti aika hyvin haltuun ja vielä polkua hyödyntäen. Tässä eletään mielenkiintoisia hetkiä sen osalta, että miten tulee käymään. KV ja Daniel Pompura oli 1.13 jäljessä tuolla 11 rastilla, kun tälle pitkälle välille lähdettiin. Hän oli tämän ison ryhmän veturi tai kärkipaikoilla siinä, ja heidän edellään toki tämä 9 miehen porukka, joka mahtui 26 sekunnin sisään, ja siellähän on toki joukkueita, joilla ei ole tuota GPS:ää. Ja mitä luulet, Antti, onko tuolla Fosserin vetämässä ryhmässä nyt koko tuo yhdeksikkö, joka oli edellisellä väliaikarastilla yhdessä? Uskon, että siitä on aika vaikea ollut irrottautuakaan, että kun veturi lähtee johonkin suuntaan, niin sitten lähdetään sinne, ja siinähän on varmasti myös Tulingen Simon Imark, armoitettu yömies, mukana tässä porukassa, että ei siitä nyt varmaan ole helppo esimerkiksi Saikon Antin pyrinnönjuoksijan tai Pasasen Ville Kalevarasti aloittajan niin lähtee mitään omaakaan tekemään. Et sinne on lähdetty, mihin veturi on lähtenyt vetämään. Kyllä he ehkä vielä tässä, Simon Imark muuten leimaan tässä. Näin on. Ja oltiinko sitten jo tuolla rastilla, nyt ei pysty tuosta aivan sitä arvioimaan, mutta sinne menee Simon Imark, ja hän jos kuka on taitava yösuunnistaja. Ja on aika työlästä tuo maasto, siitä sukelletaan, käsillä siirrellään oksia sivuun vähän ja koitetaan löytää juostavaa väylää, ja paitsi että siinä on tuota oksaa ja keppiä, niin siellä on myös saniaista aika voimakkaasti pohjalla. Voi toki olla niin, että Simon Imark on ottanut eri reitin ja päässyt tässä sitten karkaamaan, että se voi olla jopa semmoista, arvioisin tuossa äsken, kun näytettiin näitä isompia ryhmiä, että jopa minuutin luokkaa sieltä oikean kautta polkua kiertäen nopeampi. Ja jos Imark on sen valinnut, niin hän on kyllä selkeästi nyt yksi kärjessä. Ja kyllähän se täytyy se rasti numero 12 olla, ei se mikään muu voinut olla. Ja GPS-kuvasta nähtiin, että sillä Fosserin vetämällä ryhmällä oli vielä matkaa tuonne lipulle, ja kohta varmasti selviää sitten se, että onko nuo reitinvalinnat yhtyneet sitten tuonne rastille, mikä on tilanne. Mutta tässä menee todennäköisesti nyt kilpailun kärki, ja se on Simon Imark. Ja arviolta hän on matkallisesti varmaan sellainen ainakin 200 metriä tällä hetkellä karussa, jollei enemmänkin. Joo, aikamoista taistelua se hänellä on tässä ollut, että aika synkkää on metsä ja alaoksat on alhaalla. Taistelua se on toki kameramiehelläkin, mutta Simon Imark tässä Jukola viesti kärjessä vie viestiä. Seuraava väliaikarasti on sitten tuolla odottamassa meitä 8,6 kilometrin kohdalla.
Ja sieltä saadaan tuo todellinen tilanne ja siitä polkua alle ja juoksukamera kyytiin mukaan. Siellä on aika märät olosuhteet tänään myöskin juoksukameran miehillä toteuttaa tätä yön urakkaa, mutta tsemppiä sinne, kyllä tästä hyvä tulee. Ja tässä se nähdään nyt ja se arviosi osui aika lailla nappiin. Joo, sitä minuutin luokkaa se oli ja sen verran ehkä se Simo Niimarkin etumatka tällä hetkellä on. Näin kai me voidaan olettaa. Siinä aika työlään maaston läpi tultiin ja siinä on yksi maailman parhaita, ellei maailman paras suunnistaja vetämässä ja sitten siinä on kuitenkin vielä sanotaan suomalaisia kansallisen tason miehiä taustalla, niin onko tuo sellainen paikka, että se voi kohta alkaa sitten kintereissä tuntumaan, kun on tultu aika rajunkin maaston läpi. Osuus on toki pitkä ja se voi siinä lopussa sitten alkaa erot repsahtelemaan, kun matkaa alkaa olla reippaasti takana ja kiihdytellään pikkuhiljaa kohti vaihtoaluetta. Että kyllähän se Venloillakin nähtiin, että mitään räjähtäviä loppukirjoja ei tässä enää ollut, että maasto pikkuhiljaa syö sitä lihaskestävyyttä ja lopussa se on sitten jo enemmän semmoista taistelua ja eihän tämä vuorokauden aikakaan mitenkään miellyttävää ole juosta kilpaa täällä eteläkymenlaaksalaisessa metsässä. Ja siinä nähtiin, kun Tuulingen äsken Simo Niimark kävi tuolla rastilla, nyt ollaan uudelleen sitten polupohjalla ja täältä tulee tämä pääryhmä, joka nyt on sitten todennäköisesti kasvanut aika isoksi edelleen. Mennään Fosserin johdolla, mutta ei ole nyt Fosser osuuden ykkönen tässä vaiheessa. Vielä on matkaa toki vaihtoon se 5 kilometriä, eli ehtiihän tässä tehdä vaikka mitä, mutta tälle Kölin rastille, joka on tuollainen nenämuodostelma ja siitä rakentuva notko on sitten tuo tarkka rasti sijainti, se ei tässä pimeässä juurikaan näy ja sieltä tuonne rastipukille ja nyt on oikein kunnon kiiltomato sitten. Siinä katsotaan kenellä voimat riittävät sitten pysyä Fosserin perässä. Poimitaan siitä nyt Hagaby, Kolmorden, Uko Panorhus, Järla, sitten Pyrintö ja Kouvola peräkkäin, samoin KV sijat 7-9, minuutti 20 ero. Lahden suunnistajat edelleen hyvin mukana. IFK Göteborg, Linus Akervi, Kristiansson, jonka sisko juoksi tuossa jo Vellojen viestissä aikaisemmin päivällä. Kaleva Rasti 14, Ikaisten nouseva voima 16, Parma 17. Siinä juoksuvoimaiset Ylinen ja Heinonen nyt peräkkäin. Ja suomalaisjoukkueita vielä Ikaisten nouseva voiman 2. 21. Helsingin suunnistajat 22. Turun metsänkävijät kakkosjoukkue siellä 23 ja Espoon Akileskin siinä hyvin mukana. Ja näin yllättäen tämä tilanne sitten muuttui, eli Simo Niimark repäisi tuollaisen minuutin kaulan ja sitten tämä muu ryhmä tiivistyy niin, että se on aivan yhtä jataa, kun mennään tästä eteenpäin. 50 miestä kohta käynyt rastilla, Halden SK on siellä 48 ja tuo 50 on Helsingin suunnistajien 2. Perässä Paimion rasti ja Turun metsänkävijät, jossa aloittajana Jani Mihiäs ja sitten Suunta-Jyväskylän näitä nuoria miehiä, eli Vilho Hietala. Upeasti siellä ja toisella osuudella myöskin nuorten sellainen Tommi Sivil. Suunta-Jyväskylä oli hyvin esillä jo Tiumilla viestissäkin aloitusosuudella. Ja nyt on GRK Infran Topias Kemppi ottanut sitten paikkansa sieltä 61. Jos tuolla edellisellä pisteellä oli tuo 50 joukkue jäljessä 1.47 ja 70 joukkue 2.36, niin nyt sitä ollaan aika lailla samoissa lukemissa. Eli hyvin tasavauhtista sitten kuitenkin, vaikka oli pitkä reitinvalintaväli ja nuo eroavaisuudet siinä reiteissä tekivät sitten sen, että peli tasoittui muiden osalta paitsi Tuulingen Simo Niimarkin, joka kulkee tällä hetkellä kärjessä. Ja siihen se sitten päättyy sijoitukseen 92. Anttolan urheilijat 3.26 on Eetu Närhi myöskin vielä nuorten sarjalainen kärkeä jäljessä. Ja siinä on nyt hyvä kyllä pitää linkki kiinni, koska sen jälkeen tulee tuollainen puolisen minuuttia vähintään ennen kuin tulee seuraavia valoja. Ja kyllähän Simo Niimark tässä on hyvää kuntoa esittänyt. Viikko sitten tuossa Ruotsin
Swedish Liigan keskimatkalla sijoittui 7. ja on tosiaan meritoitunut työsuunnistaja ennen kaikkea tuolla Tiumilan puolella, kuullut miesten maajoukkueeseen Ruotsissa ja ollut myöskin maailmancupedustuksia ja niin edelleen EM-kilpailussa mukana. Ehkä kuitenkin profiloitunut eniten viestisuunnistajana tai viestiosuuksina yösuunnistajana. Kyllä, ja myös pitkien matkojen suunnistajana esiintynyt arvokisoissa Ruotsin joukkueessa, että ihan kyllä erittäin kova kansainvälisen tason suunnistaja ja ei voi pitää mitenkään läpihuutojuttuna, että Kasper Fosser käytännössä lainkaan maastosuunnistusta tässä viime aikoina harjoittelematta tulisi ja suvereenisti veisi tämän Jukolan avausosuuden, että on hieman erityyppinen osuus kuin mitä esimerkiksi Tiumilassa se reilu 8 kilsan päivävalossa juostu avausosuus, minkä Kasper Fosser ylivoimaisen tyyliin vei tuossa reilu kuukausi takaperin. Tuolla Tiumilassa Simon Imark juoksi tuota pitkää yöosuutta, oli sen toisiksi nopein ja nosti silloin Tullingia aika rajusti, lähes 35 pykälää ylöspäin. Tullingehan sijoittui siellä 45, eli heillä ei sitten tuo materiaalia aivan välttämättä tule riittämään loppuun. Ja se tietysti selittää myös sitä, että lähdetään kovapää edellä liikkeelle. Poimitaan siitä 148. UK Kore. Myöskin joukkue, joka on ajoittain keikkunut varsin korkealla. Ja OP:n ykkösjoukkuetta vie siellä Martti Siikaluoma. Taisi olla muutama vuosi sitten, kun Siikaluoma oli silloinkin OP:n joukkueessa. Takavuosina kunnostautui enemmänkin vielä sileän kestävyysjuoksijana. Toki myöskin juniorisarjoissa ihan hyviä suunnistusmeriittejä. Kauhajoen Karhu ja Hauhon Sisu siinä peräkkäin. Ja Hauhon Sisulla nuorisoketjua Onni Lepistö vie siellä viestiä. Ja sitten Christian Sand siinä myöskin saadaan. Eli Kasper Hott. Sukunimi on kuuluisa suunnistuspiireissä. Holger Hott otti aikanaan, oliko peräti keskimatka maailman mestaruuden. 2006 Aarhus, Tanska. Holger Hott Johansen voitti keskimatkan MM-kultaa ja Jarkko Huovila Suomi oli toinen. Kyllä, ja Jarkko Huovila on myöskin yksi menestyneimmistä viestisuunnistajista. Haldenin joukkueessa tuli menestystä, mutta ehtihän myöskin Kalevan rastissa Jukolaa juosta. Ja mitä sitten kuuluu Kisakylään tässä yön hetkinä? Mennäänpä kuulemaan. Joo, jatketaan hetki tästä studiosta. Nimittäin yli 1800 joukkuettahan Jukolaan on startannut ja paitsi, että noita huippusuunnistajia vilisee tuolla metsässä, niin kyllä siellä vilisee myös niitä kuntourheilijoita ja kenties muiden lajien huippuja. Yksi tällainen Jukolan ensikertalainen on keihänheittouransa hiljattain viime vuonna päättänyt menestynyt urheilija Lassi Etelätalo. Hän ottaa nyt siis osaa ensimmäistä kertaa Jukolaan ja juoksee 3. osuuden. Ja me kävimme kyselemässä häneltä jo etukäteen vähän, että millä mielin hän lähtee metsiin. Tuosta niinku, jos menee tohon suuntaan, niin se varmasti menee niinku aivan. Tuossa on aika hyvä ryteikkä siitä läpi vaan. No en tiedä. Olen sitä miettinyt itsekin välillä, että miksi pitää tehdä tämmöisiä, mutta jotain kilpailuviettiä on jäänyt kyllä vielä tonne. Onhan se motivoivaa vähän edes niinku oman treenin kannalta myös, että niinku ei lenkille jaksaisi välttämättä muuten lähteä, mutta nyt on vähän pakko, että jotenkin jaksaa juosta siellä. Lassi Etelätalo osallistuu Jukolan viestiin ensimmäistä kertaa. EM-pronssimitalistin ilmoittama joukkue on nimeltään Keihäänheiton menneisyys. Entisistä keihäänheitteistä koostuvassa joukkueessa on Etelätalon lisäksi 3 muuta 80 kerholaista, Tuomas Laaksonen, Teo Takala ja Joni Karvinen. On siellä osa käynyt aiemminkin ihan yksittäisiä Jukolan viestejä, mutta on jonkunlaista suunnistustaustaa, että kaikki ei ihan novisee kuitenkaan. Toivottavasti sitten niin ei ihan niin kunnialla pääsisi sieltä, ettei tarvitsisi niin kartalta ainakaan eksyä. Mutta odotan se tapahtuma on ihan kiva kokea ja haastaa varsinkin sitten vielä
kaveritkin mukaan vähän tämmöiseen erilaiseen tapahtumaan. Laaja-alaisesti urheilua seuraavalla Etelätalolla ei ole suunnistuksen kilpailutaustaa, mutta metsässä liikkuminen on tuttua ja perussuunnistustaito löytyy. Ja tarttuipa myös keihäsuraltakin suunnistuskokemuksia, kun Kimmo Kinnunen veti 15 vuotta sitten nuorten keihäänheittäjien leirejä. Yleensä ne oli niin, että lähdettiin Kimmon perässä juokseen ja polkua mentiin ensimmäiset 100 metriä ja sitten käännettiin johonkin suuntaan metsään ja polulle tultiin jossain vaiheessa ehkä takaisin tai sitten ei. Mutta siellä välillä uitiin ja välillä ryömittiin ja kaikennäköistä. Ne oli ihan hyviä harjoituksia. Tässä nähdään Tampereen Pyrinö Antti Saikko lähestyy rastia. Aika läheltä menee ohitse ja joutuu hakemaan sitten kyllä vauhtia, ettei oikein tiedä missä on. Ja jonkun kokoinen virhe siihen tuli ja varmasti vähän muuta porukkaa siinä ympärillä, aika stressaava tilanne. 10,3 kilometriä lähestytään ja otetaan tuohon keihäänheiton menneisyysjoukkueeseen sen verran kiinni, että siellä 80 Puhko ja Teo Takala taittaa taivalta tällä hetkellä. Siellä 1426, 4,7 on Teolta saatu väliaika, joten kyllä matka etenee. Ja niin se etenee myöskin tällä miehellä, joka on nyt tehnyt jonkun aikaa yksin työtä. Tuling Esko, Simon Imark leimaa ajassa 1.03.22 tällä 10,3 kilometrin rastilla, joka kantaa nimeä Saarni. Ja kyllä nyt on yksinäinen Saarni siellä, mutta onko jo taustalta hiipinyt siihen sitten Kasper Fosser kyllä 16 sekunnin päähän. Ja nyt on kaksi tällaista ennakolta vähän heikommaksi arvioitua joukkuetta lopputuloksen perusteella nyt kärkipaikoilla, ja se on hyvin tyypillistä. Varsinkin aikaisemmin ollut Jukolassa. Nykyään usein huippujoukkueilla on kyllä laittaa aloituksenkin niin kovia suunnistajia, että he pystyvät näiden yksittäisten pienten seurojen huippujen kanssa kammoittelemaan. Nyt näyttäisi, että tuo ryhmä tuolla taustalla menee pikkusen omasta tulosuunnastaan vasemmalle ja sieltä kuittaa yksittäinen valo ensin tuohon lipulle. Ja katsotaan nyt sitten, Pyritö teki sen virheen, eli Antti Saikko sieltä tuskin on tulossa. Mutta sieltä tulee Pyry Riissanen, Espoon Akilles nyt kolmantena. Sitten IFK Umeå, KV, Pan Kristianstad, Opsal. Nämä joukkueet nyt noin minuutin Tullingia jäljessä tässä rastilla. Tässä tilanteet nyt taitaa vaihdella hieman. IFK Göteborg. Linus Agervik, Kristiansson vie viestiä. 1.20 on ero kärkeen ja nyt näyttää siltä, että harvennusta on kyllä tapahtunut, koska tuohon 1.20 mahtui viimeksi, tai sanotaan 1,5 minuuttikin mahtui parikymmentä joukkuetta ja nyt sieltä tullaan vähän tipottain. Eli kyllä nyt näyttää siltä, että muutkin kuin Saikko ovat olleet vähän vaikeuksissa. Siinä Lahden suunnistajat, Philip von Arx, Ikallisten nouseva voima, Juho Ylinen ja Turun Metsänkävyyden kakkosen, Lari Takanen. Ylinen on säilyttänyt kuitenkin sen oman positionsa aika tarkalleen. Tässä kaverit ympäriltä on vaan hävinnyt ja taakse on jäänyt muun muassa Kalevan Rasti ja Helsingin suunnistajat, jotka ei ole tässä rastilla vielä käyneet. Ei ole käynyt Stora Tuna, ei ole käynyt Nydalen. Aika moni huippujoukkue vielä tällä rastilla leimaamatta. IFK Lidingö 15, Muura 16. Siinä on Pyrinnön kakkonen. Loik Berger, sitten Hagapy ja Lysel. Hiidenkiertäjä Teemeli Suominen 2.47 kärjestä. Ja nyt Stora Tunan kakkonenkin on noussut sieltä, Anton Sjöqvist siellä 23, Tume ykkösjoukkue Mihiels. Ja nyt tulee iso ryhmä ja katsotaan ketä sieltä tulee. Stora Tunan ykkönen nyt 30. Pyrintö 34. Kalevan Rasti 38. Mutta missä on Helsingin suunnistajat?
Tuo Skio Babes siellä 60. ja siellä tosiaan ensimmäisellä osuudella vie sitten Eskil Frösland ja sen jälkeen alkavat sitten naishiihtosuunnistajat. Ja nyt HSN dramatiikkaa. Tässä Arttu Syrjäläinen käy todella lähellä rastipistettä, mutta paikallistaa itsensä väärin sen jälkeen, kun se ei näköpiiriin ilmestykään. Tässä on nyt kyseessä usean minuutin virhe Helsingin suunnistajan aloittajalle. Semmoinen, ei nyt ihan 5 minuuttia, mutta veikkaisin, että 3-4 minuutin pummi. Se on nyt kyllä kova kolaus Helsingin suunnistajille tässä vaiheessa. Myöskin ikaisten nousevan voiman 2 on nyt pudonnut Vilmaan. Siinä näkyi 3.58 on ero kärkeen. Sitä on tullut pari minuuttia tällä sektorilla lisää. Ja tuo on nyt se alue, jossa tulee todennäköisesti tapahtumaan 82. joukkue Rasti Vihti ja Juuso Viskari. 4.20 kärjen takana. Ja kuinka suureksi tuo ero sitten kasvaa Arttu Syrjäläisellä ja Helsingin suunnistajilla. Nyt on pimeä metsä ja se ei ole koskaan hyvä merkki tietysti suunnistajalle, paitsi silloin kun olet yksin kärjessä. Siinä oli nyt ensimmäinen kunnon pudotusleikki sitten tämän yön kilpailuun. 4. ja 5. väliaikarastin välinen alue. Aika pitkälle sitä päästiin suht sulassa sovussa, mutta nyt sitten 10 kohdilla, tai ehkä vähän ennenkin, niin siinä sitten haaksahti vähän aika monikin joukkue, koska ne erot kasvoi yhtäkkiä aika suuriksi. Ja siinä on Helsingin suunnistajat ja nyt se aikaero mitataan jo 5 minuuttiin ja 20 sekuntiin. Ei ole peli vielä pelattu, nyt pitää vain nollata tuo tilanne ja siinä Eero Heinonen ja MS Parma perässä. 5.26 myös toinen kova suomalaisjoukkue nyt koki kolhun tässä vaiheessa. Siinä nyt Syrjäläisellä on kyllä kova paikka. Tässä pystyy loppurata tekemään hyvää yösuunnistusta ja minimoida ne aikatappiot, mitä tuossa syntyi. Hän tietää itsekin, että aika iso virhe oli. Ja niin kuin huomattiin, niin missään isossa letkassakaan ei enää menty. Että siinä oli käytännössä vaan MS Parman Eero Heinonen häntä lähimpänä varjostamassa. No mitäs sitten? Kasper Fosser lähestyy tuota rinnettä ja ajautuu suon jälkeen aika kauaksi. Ikävän näköinen pummi, mutta on kyllä ikävän näköinen rastipistekin. Tuossa on aika tuommoista laakeeta muotoa ja hankala saada oikein mistään kiinni. Ehkä isot kivet vois jossain määrin paistaa, mutta ne oli kyllä ihan eri paikassa ne isot kivet kuin missä Fosser. Joten kyllä tässä tapahtuu. Se tuli nyt kyllä selväksi. Jukolan yö on tänään vaativa. Ja se mitä jo ennakoissakin pohdimme ja mietimme, että suunnistustehtävät ne vaihtelevat. Välillä mennään tiheitä alueita, tasaisia, tyhjiä. Sitten tulee kalliorinnettä. Välillä kivisyys maastopohjassa vaikeuttaa etenemistä, haastaa myöskin suunnistusteknisesti. 126 joukkuetta nyt käynyt. Paimion Rastin 2 viimeisenä 6.53, eli kyllä tässä isot erot nyt tulivat sitten tähän kohtaan. Jos katsotaan vielä tuota edellistä pistettä, niin siellä 120 joukkue oli 5 minuuttia kärjestä ja tässä se ero tosiaan alkaa sitten pikkuhiljaa repeämään. Toki myöskin fysiikalla tehdään sitten eroja jo. Kärjessä menevät tällä hetkellä maailman parhaat suunnistajat myöskin. Polish power! Polish power, se sieltä kuului jo rastia lähestyttäessä. Viesti vie tiesi Wojciech Badnik, että mitä kannattaa tässä huutaa. Se menee eetteriin. Attunda UK, 133. Viktor Sune on tämän ruotsalaisjoukkueen viestin viejänä. Kyllä tämä aikamoisen mausteen nyt tähän antaa myöskin sen takia, että siellä on näitä kovia suosikkeja hieman kauempana. Vaikkakin toki me käytämme ehkä sitä termiä, että missä se kilpailun todellinen kärki sitten menee. Se ei varmastikaan mene siellä Hemingin ja Tullingen vetämänä, kun ajatellaan sitten tuota aamua, kun aikanaan joukkueet kurvaavat sitten tuota loppusuoraa viimeistä kertaa. Ei se varmaan siinä mene, mutta
kuitenkin melko lähellä varmastikin, että siinä noin minuutin päässä tulee sitten jo isompi porukka ja siinä oli tällaista melko kovista joukkueista, muun muassa IFK Göteborg ja sitten tietysti Ika oli sitten nouseva voima siinä 2 minuutin kohdalla. Että sanotaanko luokkaa 2 minuutin päässä ja Kasper Fosserilla taas Taitaa vauhti tällä hetkellä vähän viedä. Tuo ote on nyt hapuilevaa koko ajan ja se mihin asiantuntijamme Antti Harju viittasi. Eli tässä on menty maailmancupin osalta sprinttikiertueita koko kevät ja myöskin Fosser tähtää Italian Genovan MM-kisoihin. Tällä hetkellä maailmancupissa kärkipaikkaa pitää Suomen Tuomas Heikkilä, mutta Fosserin tähtäin on varmasti asetettu sinne MM-kisoihin ja näitä metsäharjoituksia ja kisoja, niitä on verrattain vähän ja nyt kun heitettiin sitten vielä yötä ja tämän tyyppinen maasto, niin ei se huipputekijälläkään aina napsu aivan niin sanotusti nausteriin. Ei, ja iljettäviä rastipisteitä myös ratamestari Tuomas Mattila on sinne loihtinut. Että tuo rasti 19 yöllä tyhjän alueen läpi tullaan tuohon yksittäiselle kivelle maastossa, jossa on paljon kiviä, niin on kyllä haastava, täytyy ihan sanalla sanoa. Ja tässä nämä joukkueet, mitkä nyt lähestyy rastia 19, pyrkii selkeästi tulemaan tuolta hieman tuon suon kautta, jos saisi siitä pikkusen tukea, mutta kun se suokin on tommonen, että se saattaa olla vähän sinne sun tänne sitä suokasvillisuutta, ei ole mitenkään niin kuin terävämuotoinen, niin ei se mikään kauhean varma piste ole rastia lähestyttäessä. Mutta hyvin siinä Göteborg KV ja sitten hivenen jäljessä Pyrinnön johdolla nämä joukkueet lähestyy tuota rastia ja jännä nähdä sitten, että kuka tätä viestiä tällä hetkellä johtaa Kasper Fosserilla on kyllä useampia minuutteja tässä suorituksen aikana tullut virheitä, että vauhti on toki äärimmäisen kovaa ollut ja siinä on ollut varmasti muilla vähän vaikeuksia pysyä mukanakin, että ja unohtuuko se omakin suunnistus sitten helposti, kun ajatellaan, että se maailman paras menee siinä edellä. Ja ajatus on, että nyt on koukku oltava kiinni, ettei putoa, niin sitten oma suunnistus jää myöskin tekemättä. Nyt todennäköisesti Fosser kiertää kyllä kiltisti tuota tietä pitkin. Ei, lähtee siitä leikkaamaan. Kyllä nyt olisi vanha yökettu ottanut tuo tiekierron tuonne taakse ja sieltä hyökännyt. Onhan tuo toki kohtuullisen tasaista ja hyvää maastoa, mutta heijastimiahan ei rastilla ole ja tuollaisen pienen heikon piiloojan pää sieltä pitäisi löytää ja kyllä itseluottamusta on ja niin pitää tietysti olla. Täytyy sanoa kyllä, että itselle ei olisi välttämättä tullut toi mieleen, että olisin ottanut varman kautta se tässä rastia lähestyttäessä kuitenkin tuolta Kumpareen tai jopa aukon kautta pikku takakierro, että ei sillä nyt olisi kauheasti hävinnyt kuitenkaan. Että jännä nähdä, mitä tekee seuraavana sitten IFK Göteborg ja KV ja vastaavasti sitten tämä, ehkä me voidaan kutsua pääryhmäksi tuota seuraavaa porukkaa. Sovitaan näin. Vaihto lähestyy ja vielä on tuo kiitoradan pää Aho rasti jäljellä ja niinhän siellä Jussikin oli jo Ahon laitaa kulkemassa ja kirjaimellisesti meni ilman paitaa. Nämä miehet tulevat kyllä vähintäänkin numeroliivit yllään ja useampi valo sieltä nyt on lähestymässä tai ainakin 2 valoa. Vai oliko vain tuo kosteus, mikä sitten aiheutti sen, että se peilautui näin hyvin? Ei, kyllä siinä vain 1 valo on. Ja mitä ilmeisemmin se on. Tulling SK kyllä. Simon Imark ei ole nyt välittänyt sitten Fosserin koukuista, vaan on tehnyt sitä omaa hyvää työtään, mitä on tehnyt koko osuuden ajan. Ja tulee kyllä vaihtamaan kärjessä, se uskalletaan tässä kohtaa jo sanoa. Ei tästä enää ole tähän crossiradalle kuin muutama 100 metriä. Ja aloitusosuuden kuningas, se tulee tänä vuonna Ruotsista. Ei vieläkään muuten suomalaisaloittajaa kärjessä vaihtoa sitten miesmuistiin. Siitä taitaa olla jo useampia vuosia, kun edellisen kerran suomalaismies on kärjessä vaihtanut. Äkkiseltään 15 vuotta taitaa olla siitä. Ei myöskään Kasper Fosserille nyt tuplaa, eli Tiumila ja Jukola viestin aloitusta. Tämmöisen faktatiedon kuulin, että
ainakaan 30 vuoteen sellaista ei ole tapahtunut, että sama mies olisi voittanut sekä Tiumilan että Jukolan avausosuuden. Jerker Lysel on sitä lähimmästä päässyt voittamalla Tiumilan avausosuuden ja tulemalla sekunnin päässä kärjestä vaihtoon Jukolassa, mutta edelleenkin se jää nyt tulevaisuuteen sitten, koska Kasper Fosser tuskin tuota 44 sekunnin etumatkaa enää tässä loppuvaiheessa saavuttaa. Ja kyllä tässä aika lailla nyt ruotsalais-norjalaiskomennossa mennään. IFK Umeå, Isak Lundholm, sitten Opsalin Sondre Olausseen, joko olisi sitten suomalaisvärejä siinä. Sinivalkoista on, mutta on IFK Göteborg. No KV tulee sinne Daniel Pompura, slovakialaissuunnista ja 25-vuotias mies, ja sitten Van Christianstad. Yksittäisiä suunnistajia tai pieniä parivaljakoita. Aika raju harvennus tässä on ollut, ja veikkaan, että Tuomas Mattilakin on yllättynyt siitä, kuinka paljon tässä on tehty sitten isompaa ja pienempää virhettä tällä osuudella, ja se tulee sitten näkymään myöskin kyllä siinä, että tullaan jäämään tuosta arvioidusta ajasta joitakin minuutteja sitten, kun vaihtoon aikanaan saavutaan. Ja kyllä Pyry Riissanen, Espoon Akilles, tulee siinä parhaana suomalaisjuoksijana. Ja Haakapyyn Lysel siinä samassa ryhmässä, sitten Göteborgin kakkonen, ja siinä käy myöskin Tampereen Pyrinnön Antti Saikko. Ikaalisten nouseva Juho Ylinen, Kalevarasti kakkosen, Eero Sorsa, Pyrinnön kakkosen, Lloyd Berger. Katsotaan nyt vielä tuota listaa, saadaanko sinne sitten mahdollisesti Kalevarastin ykkösjoukkuetta. Kun kärki on jo viimeisellä rastilla, ja Kalevarastin ykkönen nyt siellä 29, Ville Pasanen 2.49 on ero kärkeen. Todella vaiherikas ja mielenkiintoinen Jukolan Viestin aloitusosuus on kääntymässä kärjen osalta viimeisille 100 metreille tai viimeisille 10 metreille. Ja sieltä lähestyy Tulling Askon Simon Imark tämän ykkösosuuden valtiaana, ja aikaa kuluu reilut tuntia 19 minuuttia, mikä tarkoittaa sitä, että mennään noin 7 minuuttia tuota arvioitua aikaa hitaammin. Sateella on varmasti osavaikutuksensa, mutta on siellä myöskin virheitä tehty, ei ehkä aivan optimireittejä. Mutta kärki on tässä. Tomas Janowski odottaa siellä karttatelineellä vaihtopuomilla ja pääsee nyt yksin kärjessä Jukolan Viestin toiselle osuudelle. Simon Imarkilta hieno suoritus. Hän oli moneen otteeseen yksin. Tämä mies eli Kasper Fosser muutaman kerran otti kiinni ja ohjatkin käsiinsä, mutta sortui aina virheisiin, ja tuloksena on tänään sitten avausosuuden kakkossija. 25 sekuntia rapiat tulee eroa. Ja näin on 13 kilometrin osuus sitten kokonaisuudessaan taitettu myöskin IFK Umeån suunnistajalta, ja saadaan tuohon vaihtoon lisää joukkueita. Isak Lundholm tuo ja Gustav Sparrevik lähtee, ja sitten Opsalilla Sondre Olausseen ykkösosuuden urakka takana, ja Vegard Jarvis Westergaard lähtee sitten tuolle toiselle osuudelle, jossa mittaa on 11 kilometriä. Parhaana suomalaisena KV viidentenä, 1.18 Daniel Pompuran ero. KV koostuu tänä vuonna täysin ulkomaalaisista suunnistajista, ja toiselle osuudelle lähtee sitten Lauri Sild. IFK Göteborg kuudentena, ja siellä Topias Arola nyt toiselle osuudelle Paimion Rastin kasvatti. 1.26 on ero kärkeen. Simon Imark first. Efter första sträckan i Jukola-kavlen, var det någonting du ville göra? Var det speciellt nu? Ja, men jag har alltid drömt att springa första sträckan här på Jukola, och jag hade ju som mål att försöka ta mig först in här, och men det kändes ganska bra idag, så det var kul att springa, men det var grymt svårt i mörkret här, och liksom
på vissa ställen finns det ingenting att läsa på, så tappar man kontrollen då liksom, det är jättesvårt att läsa in sig, så jag gjorde en del misstag. Så jag var ensam i ledning, sen kom de ikapp och sen kom jag ifrån lite, sen kom de ikapp. Så ja, det var lite frustrerande, men det var skönt att vara först in ändå. Ja, men du är nattexpert, eller hur? Ja, jag försöker vara i alla fall. Ja, idag gick det väl bra. Nu gör det. Tack så mycket. Tack. Siinä Simon Imark ja unelmana on ollut juossa tuota Jukolan ensimmäistä osuutta ja kyllähän se tuntui aika vaikealta ja nämä tyhjät alueet, siellä oli vaikea pitää kontrollia ja löytää ne rastit ja välillä hän oli yksin ja välillä sitten taas hänet saatiin kiinni ja näin ja kyllä siinä mielessä niin kun Niina tuossa totesi, että sinä olet sellainen yömestari, niin ainakin yritän olla. Ja nyt saadaan sitten lisää joukkueita vaihtoon kiihtyvää tahtia ja otetaan tuolta sitten hetken kuluttua kiinni myöskin suomalaisten tilanteesta. Tampereen Pyrinnön kakkonen vaihtoi siinä 9. Loi Berger 1.56 kärjestä. Ikaisten nouseva voima Juho Ylinen hienosti siinä heti perässä, samoin Pyrinnön ykkönen, eli hyvin käänsivät kurssia kyllä. Ennen kaikkea Saikko nyt Pyrinnössä tuo pienen virheen jälkeen, jonka näimme. Kalevan Rasti kakkonen siinä samassa. Sitten Espoon Akilles 18, Pyry Riissanen, eli lopussa sitten tuli jotain Riissasella. Hän oli tuolla korkeammallakin jo välillä. Turun Metsäkävely kakkosen Lari Takanen sija 24, saman seuran ykkönen Janik Mihies siellä 26, Mihiesin ero 2.30. Kouvolan suunnistajat siellä 32, MS Parman kakkonen siinä heti perässä, eli Tuomas Outinen ja Aapo Viippola. Hiihtosuunnistajia molemmat 2.41 ja 2.44 kärjestä. Sitten Kalevan Rasti siellä 36 ja juuri siinä edellä Navin Jere Pajunen. Tällaiset joukkueet mahtuvat sinne 40 joukkoon. Myöskin Lapua Virki ja Paimion Rasti siinä tuntumassa. Kasper Fosse, det var inte så lätt idag. Nej, det var svårt. Ja, jag har inte många nattpass senaste 5 åren helt igen, så det var brutalt att springa i sån här terräng om natta, speciellt att liksom ha koll på hvor man sätter benen och kunde liksom kolla på riktningen samtidigt. Det var svårt då, så det blev ganska många misstag hvor jag går lite för långt höger eller vänster och lite irriterande, men sån är det. Ja, men du ser ut att du är lite besviken. Nej, jag är nog mer sliten än besviken. Men nej, jag hade ju hoppet att löpa lite bättre. Jag hade det. 10-mila gick väldigt bra. Det är något helt annat med dag och mycket lättare terräng. Så idag var det ordentligt brutalt då. Men jag hade kontakt med täten flera steder, men då blev det så här 1 minuts missande här och där som det går ju inte hvis man ska pröva att växla tät. Okei, tack så mycket. Tusen tack. Kasper Fosser siinä totesi, että hän koki tämän maasto haastavaksi niin juoksun osalta kuin suunnistuksenkin, ja totesi, että hänellä nyt ei juurikaan ole yösuunnistusharjoituksia takana, ja eikä nyt välttämättä ollut kovin yllättynytkään, että se ei täysin putkeen mennyt. Oli ehkä totesi olevansa enemmän väsynyt kuin pettynyt. Totta kai siellä matkan varrella hän sanoi, että tuli siellä täällä virheitä ja oikein semmoinen hyvä rytmi siinä suunnistuksessa ei missään vaiheessa ollut, vaikka olikin kuitenkin kontakti kärkeen monessa kohtaa, mutta se sitten taas katosi näiden virheiden myötä. Ja näinhän se on, että kun tavoitteet ovat muualla kuin suurviesteissä, niin se on erityyppistä tuo valmistautuminen, mutta 100 joukkuetta saatu jo vaihtoon tässä vaiheessa. Joo, ja täällä on Juho Ylinen. Ikallisten nouseva voima sillä tavalla ihan hyvissä iskuasemissa, mutta me olemme esimerkiksi matkan varrella nähneet tuossa avausosuudella Tampereen Pyrinnön ja Helsingin suunnistajienkin vähän kamppailevan tuolla
No me tiedetään, Juho, että sä oot kyllä ihan kova tämmönen yömies, mutta minkälainen tää oli nyt tää tämänvuotinen avausosuus Jukolassa? Kyllä mä sanon, että tänä vuonna tunsin tosi isot paineet, että omaa valmistautumista en ole suunnistanutkaan oikeastaan yhtään ja meillä oli tosi tiukkaa taistelua joukkuepaikoista ja tunsin kyllä kovan paineen ja sitten vielä alussa kun tunsin, että tänään ei ole kulkupäivä, niin oli aika työstä, mutta kyllä voi olla tyytyväinen vielä kun saan tietysti hyväksytyn suorituksen, niin sitten voi huokaista helpotuksesta. No nyt tietysti sade varmaan vielä vähän teki tästä pimeämpää jo heti tästä avausosuudesta, mutta kerro vähän, että minkälaista vääntöä siellä käytiin? No, kyllä toi sade vaikuttaa siihen, että siellä mennään tiheikköjä ja muita niin todella hitaasti, todella rauhassa, että kyllä se vauhti oli semmoista tosi jojoilevaa ja tossa kun kello vähän vilkuili loppupuolella ja katsoi, että ollaan menty aika pitkään taas, että en tiedä, oltaisiko kuivalla kilille päästy ihan 7-2, mutta kyllähän toi useamman minuutin toi sade söi ja todella pimeätä on niin kuin on varmasti käynyt selväksi. Ja oli kyllä tiukkoja hajontoja, että tuntuu, että itsekin siellä koukkasi niitä hajontoja, mutta silti pääsi karkuun muilta niillä. No niin, toivotaan, että teillä kuitenkin tässä ihan hyvin tämä viesti etenee. Mene vähän lämmittelemään ja kuivaa päälle ja seuraamaan, miten viesti etenee. Kyllä, Sinnalle ja Martalle terveistä kotiin. Kiitos. Kiitos. Juho Ylinen on melkoinen kestävyyskone, jos ajatellaan tuota valmistautumista, että Fosserilla ei juurikaan ollut näitä maastosuunnistustreenejä puhumattakaan yösuunnistuksesta, niin viikko sitten Juho Ylinen oli tuolla polkujuoksun EM-kisoissa ja taisi rapata sellaisen reilun 4 tunnin, 5 tunnin kisan siinä ja siitä on palautumista, mutta mies on tunnetusti hurja kestävyyskone ja on ottanut maratonin ja erikoispitkän suunnistuksen SM-mitali muistaakseni peräkkäisinä päivinä tuossa pari vuotta sitten, niin ei tuommoinen tunnu missään ja kyllä hattua täytyy nostaa, koska tämä oli todella suunnistuskilpailu. Se, että Ylinen oli mukana Tiiumilassa pitkällä yöllä sinne pitkälle putkiosuuden, jossa kaikilla on sama rata. Hän pääsi 4 muun suomalaisjoukkueen kanssa ja täytti tonttinsa hienosti, mutta tämä on täysin eri tilanne ja nyt erinomainen alku, jota ikaalisten Nousavoima ehdottomasti tarvitsee, mikäli aamun koitteessa haluaa olla kärkisijoilla. Joo, kyllä se ehkä monelle etukäteen, ketkä nouskin juoksujärjestystä katseli, että pientä kämpläystä siinä Juho Ylisen suhteen on tehty laittamalla hänet avaukseen, mutta kerrassaan loistava suoritus ja kyllähän hänellä kokemusta näistä Jukolan viestin aloituksesta on ja hyviäkin kokemuksia, että jos ei etukäteen tehtyä harjoittelua tarvita, niin vähintäänkin hyvää pelisilmää siellä letkoissa juostessa, että osaa valita sieltä aina ne oikeat porukat, jotka menee omille rasteille ja ei hätääntynyt hirveästi, vaikka siinä alkumatkasta pikkusen tuli takamatkaa, että nousi kyllä sitten hienosti mukaan. Arttu Syrjäläinen, mukavaa, että tuut nyt kuitenkin haastattelupisteeseen, vaikka voi kuvitella, että vähän pettynytkin olet. Me näimme, että teit vähän isompaa virhettäkin, niin kerro vähän, että mitä haasteita tänään mahtui matkalle. Oli aika tukkonen ja vaikea rata ja oli ihan kohtuu hyvä reissu ja loppumatkasta niin ymmärsin, että siinä on aika hyvä porukka, mikä meillä oli ja sitten katsoin, että viimeiset pahat hajonnat ja sitten sain kunnia johtaa sitä meidän hajonna porukkaa ja ymmärsin kyllä, että selän takana kaverit on tulossa samalle, mutta heillä ei ollut parempaa ymmärrystä rastipaikasta ja sitten kohta joutui levittää karttaa ja nöyränä poikana ja sitten hakee vauhtia kuviorajalta uudestaan. Hetken joutui ihmettelemään, kun ei näkynyt muita siellä rinteessä ja se oli tietenkin hälytysmerkki itselle, että nyt ei ole ehkä kaikki hyvin ja sitten loppu vaan niin hyvin kuin pystyi sen jälkeen. Minkälaista siitä oli kasata itsensä sitten vielä just, että saa sen lopun niin hyvin kuin mahdollista? Ei se rata oli niin loppumassa, että tuli pois ne pari rastia mitä siinä oli, mutta huomasin, että heti tuli tyhjää mettää eteen ja että se kärkiporukka meni siinä varmasti. No, minkälaiset mietteet nyt? Kovin odotuksia tietysti lähditte ja ei tämä viesti nyt tässä vielä kokonaisuudessaan ole. Ei ole tässä, että kisa on vasta alkanut ja ensimmäinen Ukko 700 tullut pois ja vettä roimii aika rajusti. Kyllä on vaikea kisa edessä ja meillä on kovat ukot tuolla vielä jäljellä. Niinhän teillä on, ei muuta kuin jännäämään. Kiitos. Kiitos.
Otetaan nyt tuohon Artun haastatteluun kiinni vähän Aleksis Kiveä siteeraten, että siellä on kivi, joka saattoi meille murhetta ja tuskaa, mutta jota myöskin taidamme kutsua onnemme kiveksi ja toivotaan, että se vielä kääntyy siitä onnen kiveksi tuo kohtalokas rasti syrjäläiselle sijoitus 78.5.20 eroa kärkeen, mutta niin siinä taisi odotella vielä NTN Nui mieskin karttaa saapuvaksi vaihtoon. Sieltä huudellaan ohjeita lähteville raskaasta maastopohjasta ja todennäköisesti siellä vähän jotain muitakin vinkkejä tarvitaan. Ja kyllä NTN Nui viime vuoden kakkonen 164. Anselm Reinbach 11.47 ero kärkeen ja siinä mies on raato, fyysisesti väsynyt, todennäköisesti henkisestikin vielä väsyneempi. Karmea alku myöskin heille. Joo, Reinbach on enemmän sprinttisuunnistukseen keskittynyt ja on hyviä tuloksia siellä tehnyt tämän kevään. Et uskon kyllä, että tämä Kymin lentokentän paikoin melko kivinenkin maasto ei ole ollut hänen ominaisuuksilleen ehkä ihan paras. Tässä vielä tuo vaihdon tilanne kertauksena. Simon Imarkin johdolla tultiin ja suomalaisittain tilanne ehkä hieman odotettua heikompi, mutta tästä on hyvä jatkaa sitten kohti kakkososuutta ja parempaa nousua. Turun suunnistajat Kings 2 joukkueella täällä mukana. Se tarkoittaa sitä, että siellä on yli tusinan verran Jukola-voittajia tuolta muutamien vuosikymmenien takaa. Muun muassa australialainen Troy de Haas, joka 2001 vuonna kilpaili ensi kertaa Jukolassa, ensi kertaa yöosuudella ja kas kummaa joukkue voitti koko kisan silloin. Troy de Haas, welcome back to Jukola. 25 years ago you won here and you did your first night shift, let's say. What kind of memories do you have from that race? Yeah, a lot of fantastic memories. 25 years ago is a long, long time. A lot's happened since then, and unfortunately the weather's not so great tonight, but yeah, it's my first time back orienteering in 20 years, the first time night orienteering in 25 years, so I'm really looking forward to it. Eli hienoja muistoja. Ja tosiaan kaveri Australiasta, yhtä kaukaisia voittajia ei Jukolassa ainakaan meikäläisen tiedon mukaan ole koskaan ollut. According to my knowledge, you are the most far away winner ever in Jukola. How does it sound? Yeah, it's kind of cool, right? Like as a 19-year-old, I moved to Finland from the other side of the world to try and be the best orienteer I could possibly be. And to have won Jukola at that point in time, I was, and still to this day, the only non-European to win this event. So it's a very proud moment for me. Eli hieno on olla tuo ainoa ja se oli niin kuin silloin jo varsin poikkeuksellista ja tietenkään aikojen kuluessa monen ei ole muuttunut, joten aika makea meininkiä. Ja nyt tätä nykyään niin hän ei ole lähes 20 vuoteen suunnistanut käytännössä ollenkaan, on muun muassa asustellut Taimaassa. What do you think? Do you still know how to read the map on etc.? We'll soon find out in a little short bit of time, see how things go tonight. But yeah, I'm very grateful for the team and Janne Salmi especially for inviting me back to come and do this event. And got a lot of teammates from back then, 25 years ago, from around the world. A lot of ex-world champions who were part of that team at the time. And yeah, really looking for I think a lot of us are testing ourselves tonight to see, after 25 years where we really are. And you're now 47, you are actually the youngest member of your team and you are making the first leg here. Do you feel like a rookie? Yeah, absolutely. I might be the youngest in the team, but I'm probably the least experienced these days in the sport of orienteering. So yeah, I play a lot of golf these days and cycling. So yeah, looking forward to it. Eli hän tosiaan juoksee tässä avausosuuden ja on 47-vuotiaana joukkueensa nuorin. Golfattu on ja pyöräilty on, joten kokemusta ja tuntumaa tuntuu olevan ja varmaan itseluottamusta. Mitenkäs sitten, what about no kangaroos, no mosquitoes, are you any afraid? Hopefully there's no bears out there tonight, but yeah, my family and friends, I've got some entourage back there in Helsinki watching on TV, so a big shout out to them, so hello. But yeah, looking forward to seeing what's out there. Nice to hear. Good luck for the race, and as you see, the weather just gets better and better. I'm going to enjoy it. Thank you. Yeah. Hän tulee nauttimaan avausosuudesta ja ei pelkää kenguruita, koska niitä ei tule eikä hyttysiäkään, eikä usko karhujakaan näkevänsä. Siinä Troy de Haas ja tuo on tosiaan mielenkiintoinen tuo
Turun suunnistajien Kings-yhdistelmä. Nyt vain en kyllä äkkiseltään löytänyt tuolta tulosjälkeä tuosta joukkueesta, mutta seurataan vähän taustalla, että onko siellä tämä Tussin kuninkaat sitten etenemässä, kuinka tuon kakkosjoukkueen tuloksen, joka liikkuu numerolla 667 löysin siellä Matias Nigli, 53-vuotias sveitsiläinen voittaja myöskin tuosta vuoden 2001 joukkueesta, kuten Troy de Haasin vie viestiä, mutta katsotaan rauhassa, onko Australian miehen tulos sitten kohta taulussa vai ei. Toinen osuus etenee nyt kohti tuota ensimmäistä väliaikarastia, eli Maininkin rastille tullaan 2,8 kilometriin. Kuinka hyvin itse muistat Troy de Haasi tuolta omilta vuosiltasi? Kyllä Troy oli, niin kuin hän tuossa mainitsi, niin pisti kaikki peliin, kun tuli tänne Suomeen ja halusi tulla maailman parhaaksi suunnistajaksi. Se hänestä ei tullut. Tuli erittäin kovan tason huippusuunnistaja ja myös Jukola-voittaja ja on totta kai hyvin ylpeä siitä. Ja Jukola-voittaja on nyt myöskin kärjessä tällä hetkellä tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla. KV Lauri Sild leimaa siellä ensimmäisenä perässään IFK Göteborgin Topias Arola, sitten Pan Kristianstad Farun Tiisvilde, joka on nyt jälleen noussut tuonne todella korkealle. Viime vuoden 8. sija saa tässä kohtaa hyvää jatkoa. Kestääkö se loppuun saakka? Epäilen sitä, mutta annetaan mahdollisuus. Sevedales 5. Halden 6. IFK Umeå. Sitten Nyladen SK on kolmosjoukkue. Stura Tuuna ja Ville Johansson hyvä alku ja nyt ero enää 28 sekuntia kärkeen. Kaleva Rasti 2 ja Markus Räsänen siinä tuntumassa. UK Line, joka viime vuonna joutui keskeyttämään aloitusosuuden loukkaantumisen vuoksi. Nyt Milos Nikodim sijalla 11, 32 sekuntia kärjestä. Ja Mikko Knuuttila ikaisten nouseva voima siellä 15 juuri ennen Hemingin Martin Rundhaug-Wisteriä. Sitten tuosta tuo pieni rako ja sitten tulee kolmikko Turun metsänkävijät Opsal ja MS Parma 2. Ja metsänkävijöillä Daniel Kashin vie tällä hetkellä viestiä. Heillä sitten kolmososulla Samu Heiska, joka muun muassa tuonne suunnistajalehteen kirjoitti vähän tipsejä siitä, miten Kotka-Jukolassa pitää suunnistaa, kun tuossa Samun näin eilettäin, niin muistuttelimme, että niillä opeilla sitten pitää itsekin suoriutua osuudesta, mutta sen aikaa on sitten myöhemmin, kun tuo pitkä kolmas osuus aikanaan koittaa. Siinä Tampereen Pyrinnön ykkönen 20. Anton Kuukka. Ei ole aivan huippualoitus nyt hänellä. On tullut Lauri Sildiinkin verrattuna tuollainen reilu minuutti lisää eroa. Ja kyllä sade on tällä hetkellä, se on aika raju. Tähän selostamon ikkunaan kopisee pisaroita ja kuten kuulette tuolla metsässäkin, niin kyllä sade rummuttaa. Göteborg Majorna 21. 2.28. Nyt tulee useampi valo jälleen tässä kohtaa. Tyrvingin 2, Nydalenin 2, FK Göingarnan 2. Sitten Paimion Rasti. Topias Henriksson vie nyt viestiä. Hiidenkiertäjä Tarttu Aaltonen siellä 27. Lahden suunnistajat ja Aleksi Anttolainen 30. Ja sitten Nydalens ykkösjoukkue. Siellä 36. Nyt Sander Aartsen. Ei hänelläkään aivan mikään tykkialku ole. Käyttänyt 17.34 eli aikalla samaa vauhtia kuin Tampereen Pyrinnön Anton Kuukka. Suomalaista Espoon suunta nyt 40. Lari Pernu 3.13. IF Minken, Elias Sundberg vie viestiä. Sitten Uko Ravinen, Axel Granqvist. Ravinenilla on hyvä joukkue ja heillä tietysti raudanluja ankkuri Gustav Bergman, jota pyritään sitten saamaan ulos maastoon mahdollisimman hyvässä asemassa. Ja nähdäänkö nyt sitten selitys, miksi Kalevan rastia ei tuossa väliaikarastilla nähty? Nyt nähdään tässä aika iso virhe Kalevan rastin Lauri Nenoselta. Tämä virhe käytännössä voi jopa sanoa, että tuhoaa Kalevan rastin menestysmahdollisuudet.
Tämä on niin suuri. Tämä oli yli 5 minuutin pummi tuossa ja Lauri jäi nyt kyllä tonne takajoukkoihin. Tuosta todella hankala Kalevan Rasti lähtee rakentamaan ja valitettavasti tässä Jukolassa joinakin vuosina Kalevan Rastilla on ollut isoja vaikeuksia näillä Jukolan pimeillä osuuksilla ja se näyttää toistuvan myös tänä vuonna. Totta kai kyseessä on vasta toinen osuus, mutta todella iso takamatka tällä hetkellä Kalevan Rastilla. 2 meidän suurinta suosikkia on nyt tällä hetkellä kyllä kontanneet tässä alussa. Niin Helsingin suunnistajat kuin Kalevan Rasti. MS Parma käy nyt siinä 50. 7.4.30 on ero kärkeen. Malungs siellä 60, sitten liettualaisjoukkueiden Last Dance, joka aloitti hyvin siellä. Liettualiiton vetäjä Viljus Liunas oli myöskin jälleen hyvässä vauhdissa. Last Dance on tuollainen kaveriporukka, joka aina tulee tänne Jukolaan ja nautiskelee sitten tästä tapahtumasta. Ja nyt kun tässä katsellaan, niin ei sieltä nyt näitä meidän Kyllä sanoisin, että suosikkeja näy. Helsingin suunnistajat siellä on käynyt Jussi Raasakka 3.42 ero kärkeen, että on kyllä mennyt ihan hyvin tätä alkumatkaa ja Helsingin suunnistajien osalta en sano, että mitä on vielä menetetty, mutta Kalevan Rastin ero kärkeen voi olla luokkaa 8 minuuttia tai jotain tällä rastilla ja se on aika iso ero kiinni otettavaksi. Jussi Raasakka ei viime vuonna Mikkeli Jukolassa oikein onnistunut, on Tiumilassa tehnyt hyviä lyhyempien osuuksien suorituksia, mutta Raasakka osoitti kyllä kestävyyskuntoa tuossa viikko ennen Jukolaa Helsinki All Gamesissa. Suunnisti erittäin hyvin ja kyllä kestävyyspohjaa riittää. Nyt toivotaan, että hän saa tuon hyvän vireen sitten jatkumaan. On ollut tässä alkuvaiheessa yksi osuuden nopeimmista. Ja nyt me odotamme sitä Kalevan Rasti ja Lauri Nenosen leimaustietoa. – 70 joukkuetta on nyt käynyt tässä. Helsingin suunnistajat 3, sitten Kalmar, UK, Jakub Lööf vie siellä viestiä. IL Tyrving viime vuoden 7, nyt Hans-Petter Mattisen 6.40 kärjestä. Espoon Akilles, Aaro Varvikko vie viestiä, sitten tuo Skio Babes. Ja siinä Kalevan Rasti 78. 6.55 on nyt Lauri Nenosen ero kärkeen ja nyt vaaditaan sitten sellaista hallittua ihmettekoa, jotta tuo aikaero saataisiin pienennettyä. Se jää nähtäväksi miten käy, mutta me siirrymme tässä vaiheessa tuonne Inkalle studioon. Joo, porukka lisääntyy, niin pidot paranee. Näin kai voisi sanoa tällä hetkellä täältä meidän Yle Jukolan studiosta. Nimittäin me ollaan saatu tänne peräti 3 kappaletta vieraita yhdellä oven avauksella. Kyseessä on Rässirasti, metallimusiikkiin keskittyvä suunnistusporukka. Näin te itseänne sosiaalisessa mediassa kuvailette. Hannu Savolainen, mikäs porukka tämä Rässirasti on ja mistä tulee nimi Rässirasti? No, Rässirasti on ennen kaikkea suunnistajien porukka ja meitä yhdistää myös rakkaus raskaaseen musiikkiin. Ja Rässirasti-nimi tulee tietysti, me ollaan suunnistusporukka, niin siinä täytyy olla jokin elementti, joka viittaa suunnistukseen. Ja rässi on semmoinen yleisnimitys raskaasta musiikista, toki viittaa englannin sanaan thrash metal. No niin, tämä on hyvin selkeä. Tämä oli sivistävä osio, sovitaanko noin? Väinö, jos toi oli sivistävä osuus, niin avaa meille sitten, että mikä on teidän niin kuin tämmöinen hengellinen anti tälle lajille. Miksi te teette tätä? No joo, tässä me tavallaan tuodaan tavallaan suunnistuksen mukaan näitä tämän metallimusiikin kanssa niin kuin tärkeitä juttuja ja sitä semmoista asennetta ja semmoista tekemisen meininkiä, voimaa. Tällaista kaikkea me tänne ollaan tähän niin kuin omalta osaltamme mukaan tuomaan ja halutaan myös taas tavallaan tänne taas sitten metallipiireihin tuoda mukaan taas tätä tämmöistä niin kuin kuntourheilu ilosanomaa, eli yhdistetään tämmöistä 2 hienoa asiaa ja tehdään jotain vielä parempaa.
Niin, maailma on kai muuttunut jossain määrin siinä, että eikö ennenkin metallipiireissä ole aika rajua ollut ehkä se juhliminen siinä musiikin ja musisoinnin yhteydessä. Nykyään kaikki haluaa sportata. Miksi näin? No ehkä siis vaikea ottaa kantaa, että miksi kaikki haluaa sportata, mutta jotta jaksaa siellä heavy-keikalla siellä Moshpitissä tai Circle Pitissä semmoinen tunti 30 minuuttia bailata, niin täytyy olla aika hyvä kunto. Ja se menee sellaisesta vähintäänkin PK-kestävyyssuorituksesta olla siellä 1,5 tunnin konsertissa niin sanotusti Moshpitissä. Oi. Eli miehet on kovassa kunnossa. Otetaan Pekka Siirilä mukaan keskusteluun. Pekka, mikä sinua sykähdyttää suunnistuksessa? Mikä on parasta? Se on... No siis tässä porukassa tietysti niin kuin kaveriporukka ihan ensimmäisenä, mutta tietysti se on se rastin löytämisen ilo ja reipashenkinen kamppailu. Joo, teillä on komeat liivit. Teillä on tietenkin, niin kuin pitää olla liivimiehillä, niin teillä on myös siellä paljon merkkejä ommeltu. Onko nämä muistoja jostain? No joo, siis tämmöinen rässiliivi niin on tässä heavy-kulttuurissa tärkeä asuste tai elementti ja me ollaan tietysti haluttu tuoda se on meidän edustusasu. Me ei juosta rässiliivi päällä tietenkään, koska me kuitenkin ihan tosissaan kilpaillaan, mutta jokainen tekee tämän itse, se on niin kuin uniikki ja valitsee mitä merkkejä haluaa olla. Ne voi olla bändimerkkejä tai meillä on aika paljon tietysti Jukolan viestipätsejä, Tiiu Miila-pätsejä, me ollaan tehty niitä itse, koska tähän liittyy tämmöinen do-it-yourself-tyylinen juttu, niin kuin ehkä tähän rassirastin touhuun muutenkin. Väinö, mikä on teidän tavoite? No ykkösjoukkueella on tavoite päästä 500 parhaan joukkoon. Eli 589 oli viime vuoden sijoitus. Meillä on kovempi joukkue tänä vuonna. On huikeasti lähtenyt eka osuus käyntiin, eli niin kuin hyvältä näyttää sen suhteen. Ja kakkosjoukkueet sitten ennen kaikkea hyväksytyssuoritus, mutta sitten 1000 sakkiin olisi sillä ihan hyvät saumat. Okei, eli ei muuta kuin kovaa poljentaa, ehkä sellaista niin kuin blast beattiä, niinkö se menee? Joo, kyllä, ilman muuta. Viimeistään tuossa sitten vaihto- tai maalisuoralla, niin siinä sitten tuplapasaret jauhaa. Kiitos paljon tästä lyhyestä vierailusta ja oikein hyvää yötä teille kaikille. Kiitos paljon. Ja toki täältä löytyy paljon suunnistajia, ensikertalaisia, mutta myös kokeneita konkareita. Mutta täytyy sanoa, että tämä seuraavakin musiikin ystävä ei ole ensikertalainen metsässä, mutta ensikertalainen Jukolan viestin osuudella. Minna Kauppi, päätit, että Venlojen viestiin et enää starttaa silleen tosi mielellä sinne Lahden suunnistajien ykkösjoukkueeseen, mutta sitten halusit kokeilla kuitenkin tätä Jukolan viestiä ja avausosuutta, niin mitäs ajattelet nyt päätöksestäsi? No kyllä mä tiesin mitä mä tilasin, että liian pitkä matka ja sit kun alkaa pää väsyä ja keho väsyy, niin sit vielä vähän koukkii, että olihan se rankkaa ja möykkystä, että semmoista, mutta pääsinpähän nyt kokemaan tämänkin aloituksen, että on se tosi erilaista suunnistusta kuin Venloissa. Tai sanotaanko, että välillä tuntuu, että en suunnista ollenkaan itse ja sitten kun oli jo tuudittautunut, että ei täällä tarvitse suunnistaa, niin sitten oli kiire. Sinäkin olet yleensä ollut niin kuin ankkurina. Nyt avaajana tämmöisessä isossa viestissä, jossa on semmoinen 1800 starttajaa numerolta 445. Kerro vähän, minkälainen se ylipäänsä se koko startti oli? No kyllä mua vähän jännitti, että oli aika kapea toi startti, että nyt vaan pitää pysyä pystyssä, se oli niin kuin se ensimmäinen tavoite ja sit vaan luovia sieltä ja tuli aika nopeasti kyllä semmoista vihreätä, että eihän siellä päässyt. Mua nauratti, että täällä Jukolassa on niin kävelyvauhtia aina välillä, mutta kyllä siellä sitten olisi juostakin voinut, jos olisi jalkoja ollut. No, myöskin se yösuunnistuskokemus, sitähän monet naiset ovat myös halunneet aina tähänkin tapahtumaan ja monet myöskin starttaavat jo Jukolaan, niin minkälaista tämä oli? Olitko paljon treenannut yösuunnistusta? No viimeksi taisin laittaa lampun päähän joskus 3 vuotta sitten, että tässä yritettiin setviä, että miten tämä mun lamppu toimii, mutta joo, tää on tämmöistä, mutta ihan kiva kokemus ja ei se, siis tosi pimeätähän siellä oli, kun siellä sato. Että vaikea oli nähdä niinku aukkoja ja muita, että siinä sitten tuli välillä vähän virhettäkin, mutta semmoinen kokemus ja onhan tää uskomaton juhla, että siellä sitten painelee monenmoisen tyypin kanssa, välillä vähän vaihdellaan jotain juttujakin. No jos sä et halua enää tosissaan kilpailla siellä Venloissa välttämättä enää ykkösjoukkueessa, niin antoiko tämä kipinä nyt sitten tähän, että
tästä Jukolasta semmoinen uusi jonkinlainen suunnistusura? No kyllä mä sanon, kun ei ole ikinä ollut näin huonossa kunnossa, että mulla varmaan on nyt vähän vieläkin jäänteitä sitä huippu-urheilijaminnasta, että tosi vaikealta tuntuu nauttia tässä kunnossa yhtään mistään urheilusta, että pitäisi vissiin käydä muutakin kuin vähän vetämässä noita reenejässä, siis niin kuin tarkoitan lapsille vetämässä, että se ei auta se kentän laidalla tai jossain seisominen, vaan pitäisi joskus sehän juostakin, niin en tiedä. Joo, katsotaan miten käy tulevina vuosina. Kiitos Minna. Kiitos. Toisen osuuden toinen väliaikapiste kertoo meille sen, että 3 on irti. Farum Tiisvilde, tanskalaisjoukkue, viime vuonna yllätti 8. sijalla ja nyt todella väkevää tekemistä Sören Trane Ödumilta. Jako Vetimos, Lauri Sild, nämä Sildin veljekset, jotka ovat tämän Jukolan tapahtuman kautta myöskin saaneet nuo nimensä. Isä Sixten Sild aikanaan nimesi pojat nimillä Timo ja Lauri ja ovat kyllä todellisia yökettuja. Minna Kaupin sijoitusvaihdossa Lahden suunnistajien viitosjoukkueessa oli 344. 20 minuuttia kärjen takana ja kyllä Rässirastillakin yö kun on tällaista kunnon black metallia, niin ihan hyvin menee. Danilo Olva ensimmäisen osun jälkeen 414, eli tavoitteessa ollaan. Lisää miehiä tänne väliaikapisteelle. Hagaby, sitten Kalevan Rastin 2 ja Markus Räsänen, Sevedalens, Turun metsänkävijät, Daniel Kaashin, Uko Linné, Halden, Nydalin kolmosjoukkue jatkaa edelleen vahvasti. Sitten IFK Umeå ja Heming Orientering ja sitten IFK Göteborgin virhe. Lähelle päästiin. Joo, lähelle päästiin, mutta kun ei tiedetty missä ollaan, niin tulee aika iso virhe siitä, että Göteborg ei ollut ihan täysin hajulla tuossa nenältä laskeuduttaessa, missä kulmasta sieltä tulee. Ja tässä Stura Tuuna 1.45 kärjestä ja ikallisten nouseva voima ihan siinä vanavedessä kuin myös Opsal Orientering. Ei ole Ville Johanssonkaan nyt sitten tällä väliaikapisteiden välisellä osuudella nyt pystynyt samanlaiseen vetoon. Sitä eroa on tullut lisää nyt minuutti 20. Nouski nyt siis siellä 15, Mikko Knuuttila vie viestiä. Lidingö, IKHP, Husqvarna ja kyllä siellä on märkää tuolla metsässä, voi hyvänen aika. Sitten Nydalens, ensin kakkosjoukkue, sitten ykkösjoukkue ja muistetaan, että siellä kulkee kolmosjoukkue tällä hetkellä kaikkein vauhdikkaimpana. Mutta Sander Artsenilta nyt hyvä nosto tässä vaiheessa, oli 36. tuolla edellisellä väliaikarastilla ja nyt 21. Ja on muun muassa ohittanut Tampereen Pyrinnön tässä vaiheessa. Minna kyllä hyvin tiivisti sen, mitä se yösuunnistus Jukolassa on ja varsinkin tällaisessa tiheässä metsässä. Ja tuo oli myöskin hyvä havainto, että tuo vesisade varsinkin nykyvalojen kirkkaissa keiloissa, niin se itse asiassa tekee sellaisen ylimääräisen seinän siihen samalla kun Tampereen Pyrintö ja MS Parman 2 käyvät tuossa rastilla. Pyrinnön on nyt 306. Ja sitten numero 4 UK Ravinen ja IFK Göteborgin kakkosjoukkue. Axel Granqvist vie Ravinenin viestiä, Vetlerud Brotten sitten IFK Göteborgin kakkosen viestiä. Ja Ravinella on kyllä hyvät miehet kakkos- ja kolmososuudella, eli jos he tuosta pitkästä yöstä selviävät Erik Hernen voi hyvin, niin kaikki on mahdollista. Paimion rasti siinä. Tuleeko jo kohta? Kyllä, Helsingin suunnistajat siinä. Jussi Raasakka ihan kohtuullista vetoa edelleen. Ei ehkä täysin virheetöntä, mutta ero kärkeen on ihan siedettävä. Siinä on nyt useampi suomalaisjoukkue ja kärjessä lähtenyt Tullingen SK myöskin. Tomas Janowski nyt ero kärkeen 3.41, mutta suomalaisista siinä HS:n lisäksi siis MS Parman Tuukka Mäkinen ja Pyrinnön kakkosen Topias Helminen sekä ikaisten nousevan voiman kakkosen Miska Kuusikko. Sitten IFK Göteborg ja Topias Arola 4 minuuttia on nyt ero kärkeen, eli kyllä sitä eroa sitten tuli aika laillakin tuossa sektorilla. Hänhän oli Lauri Sildin kanssa ensimmäisellä väliaikarastilla kärjessä, joten on siellä muutakin ollut kuin tuo pelkkä kuvissa nähty virhe. Joo, monestihan se niin menee, että se vähän katkaisee sitä hyvää flowta, mikä hänellä oli siinä päällä. Ja
todennäköisesti Topias Arolan vaikeudet on siitä nähdystä virheestä vielä sitten jatkunut ja nyt Göteborg on aika kaukanakin kärjestä tällä hetkellä, että suunta on vähän huono. Ja Kalevan Rastia odotellaan. Se oli sitä luokkaa vajaa 7 minuuttia muistaakseni edellisessä väliajassa ja nyt oikeastaan aika tärkeäkin väliaikapiste siinä mielessä Kalevan Rastin osalta, että nähdään mihin päin se on lähtenyt kääntymään siitä se tilanne. Se oli 6.55. Tässä nähdään vähän erilaisia reitinvalintoja tälle pidemmälle 90 välille. Kaikki varmastikin pyrkii tuonne juomapaikan risteykseen ja sitä kautta sitten tuolta linjan kohdilta. Aika vaikea rastipiste muuten taas tulossa. Aika tällainen tyypillinen, mitä tässä nyt on nähtykin, että mennään sinne vihreeseen ja kaivetaan sieltä se kivi sitten. Ryhmässä se toki usein löytyy paremmin, että KV on nyt vähän irtoamassa jopa tässä. Kaikki nämä joukkueet pyrkii kuitenkin tulemaan nähtävästi tuolta ihan samasta paikasta ja kiertävät vaan tätä Pahavuoren huippua pikkusen tuosta vasemmalta. Nydalen Göteborg Majorna mun mielestä lähti vähän turhaankin tuolta isolla harppikierrolla jopa. Ja siitä tulee tuo S heti, mikä on suunnistuksessa vähän sellainen väistettävä asia. Siinä kohti 10 kun mennään, niin siinä on viimeinen varma, onko se tuo pienen sähkölinjan tolppa, josta sitten lähdetään navigoimaan samalla kun Kalevan Rasti käy. 6.15 on Lauri Nenosen ero, eli nyt on saatu ote hyväksi. Kärkeen eroa on pienennetty 40 sekuntia tasaisen vauhdin taulukolla. Tuosta saadaan vielä ihan hyvin sitten nousua aikaiseksi, mutta se edellyttää Nenoselta tästä eteenkin päin osuudella hyvää työtä. Katsopas KV ja Farum Tiisviltä ainakin GPS-seuran mukaan hakevat nyt tuonne ojalle ja sieltä vähän tukea. Se on ihan fiksu veto tulla sieltä ikään kuin varman kautta. Se ei kauhean kaukana sitten tuosta ojasta enää tuo rastikivi ole. Siinä on muitakin kiviä. Se tekee siitä entistä haastavamman. Tuo mäki on nimeltään itse asiassa Jukolan mäki, jota tuossa noustaan. Tuo ensiapupiste sijaitsee jonkun karttanimistön mukaan tuolla Jukolan mäellä. Ja sekö sopii hyvin tähän tilanteeseen. Ja kyllä sieltä se 2 pienen kiven rasti tuntuisi löytyvän, mutta hidasta on etenevin. Eli kyllä häntä tuossa GPS:ssä on varsin lyhyt. Rinnettä ja tiheikköä ja kyllä se näin pimeällä vesisateessa se on vielä kahta vaikeampaa. Ja jos tässä nyt ollaan arvioitu, että kolmososuudella sitten mentäisiin jo vähän tuonne hämärän puolelle, niin saapa nähdä kuinka käy. Aurinko pitäisi nousta 3.44. Kyllähän se sieltä nousee niin kuin aina, mutta se on eri asia, tuleeko se koskaan esille tämän viikonlopun aikana. Kenties sitten, kun viesti on maalissa ja alkaa talkoolaisten purkutyöt. Varmaan vähän pimeämpää toki nyt on, kun on ennakoitu, mutta viesti toisaalta kulkee sitten taas aikataulua jäljessä. Et itse ajattelin ennen viestiä, että vitososuudelle vielä reippaasti isot lamput päällä, mutta saa nähdä missä kohtaa siinä mennään kellon puolesta. Alkaisiko se päivä pikkuhiljaa valaistua kuitenkin? Niin, kyllä tässä kohta pitäisi olla, tai olisi pitänyt jo olla tuolla Kölirastilla, mutta kyllähän se tuossa haastattelussakin kuultiin, että on hidasta, on vaikeaa. Optimiolosuhteissa varmasti näihin Tuomas Mattilan arvioimiin aikoihin olisi mahdollista päästä, mutta kyllä näin hankalia sääoloja ei ole kyllä hetkeen nähty. Taitaa olla se 2016, kun KV voitti silloin Lappeenrannassa. Silloin oli rajut kelit ja tuo vuorokauden mittainen sade sielläkin taisi huuhdella aika lailla koko kilpailumaastoa ja keskusta. Mutta nyt ollaan täällä Kotka-Jukolassa ja seuraatte siis suoraa lähetystä tästä Jukolan viestistä. Toisella osuudella ollaan menossa 11 kilometrin osuus. Ja sitten siellä on Jussilla jälleen jotain hauskaa. Mennäänpäs katsomaan tässä vaiheessa. Selostuskopin ovella ollaan täällä. Täältä käsittääkseni pitäisi löytyä Morten Boström, entinen huippu ja kommentaattori myös hommissa, mutta ei ole tällä kertaa Ylen hommissa, vaan puhumassa englantia. Siellä hän on. Excuse me, Morten, could you...
sieltä näin kuuliaisesti Morten sateen varjoa tarjoaisi, jos se löytyy. Haluatko pitää sitä vaikka itse? Kiitos. Kerropa, mitäpäs täällä teet? Täällä mä juonnan englanniksi Jukola-lähetystä, eli läpi yön täällä kerrotaan katsojille ympäri maailman, mitä tuolla tapahtuu metsässä. Just. No, mites muuten? Sä olet Itävallassa kuin valmentajana nykyään? Kyllä joo, Itävallan päävalmentaja viime vuodenvaihteesta lähtien, eli vähän erilaisia haasteita ja yritän opettaa sitten pienemmästä suunnistusmaasta tuleville niin vähän tapoja ja neuvoa heitä, miten tehdä asioita oikealla tavalla, jotta päästäisiin vähän lähemmäksi maailmankärkeä. Just. Oot viime vuosina myös vakavan sairauden kanssa kamppailu, mutta oliko onneksi näin, että olet niin sanotusti voiton puolella ja positiivisia signaaleja sen suhteen? Kyllä näin on, eli silloin joskus joulukuun lopussa niin sain tietoa, että kaikki syöpä on pois kropasta ja voin jatkaa positiivisin mielin eteenpäin. No se on kaikkein tärkein uutinen. Kerro vielä vähän, miten tämä Jukolan yö vettä tulee taivaalta, valojuovat siellä menee, niin minkälaista on brittiläinen suunnistusfiilistely siellä kopissa? Joo, onhan tämä vähän erilaista, että varmaan näin monta suunnistajaa, mitä nyt on viivalla, ne ei ole koko Isossa Britanniassa esimerkiksi, niin mukava jakaa tätä suomalaista ilon sanomaa, mitä me ollaan saatu aikaiseksi täällä Peräpohjolassa ja voidaan viedä tämmöistä mahtavaa kulttuuritekoa oikein tuonne maailmalle. Kiitos paljon. Mene takaisin hommia. Apologize minun puolelta nimittäin, kun vähän tolleen revittiin nyt kesken hommien sieltä. Niin kiitos haastattelusta. Ei mitään, kiitos. Tsemppiä teillekin. Samoin. Onneksi Jussi ei tullut tänne meidän ovelle kolkuttelemaan, vaikka kyllä täältäkin yksi Jukola-voittaja löytyy. Viimeisin voitto Antti Pipo Harjula sieltä Sippolasta taitaa olla. Vai muistanko aivan väärin? Kyllä se näin on. Tässä menevät tämän yön sankarit ja siellä Tampereen KV:n Lauri Silt askeltaa edellä ja perässä Pan-Christianstadin Jesper Johansson ja miehiä oli 3 edellisellä väliaikarastilla ja yksi valo tuolla vähän vasemmalla kulkee. Voisiko se olla Farum Tiisvilden Sören Trane Ödum? 25-vuotias suunnistaja ja ihan meritoitunut kuitenkin. Häneltäkin löytyy MM-kisosta 15 sija keskimatkalta, eli ei mikään turha tekijä. Tanskasta on tullut nyt myöskin hyviä suunnistajia, ennen kaikkea naisten puolella siellä sprintissä todella uusia tekijöitä. Ja kyllä, Trane Ödum siellä ensimmäisenä leimaa tällä kölirastilla. Kyllä siellä Tanskalla on tosi hyvä meininki nyt erityisesti naisten sprintin puolella ja mitalisuosikkeja matkalla kuin matkalla oikeastaan ja se tietysti auttaa myös heidän sprinttiviestijoukkuetta, eli Tanskalla on tällä hetkellä tosi hyvä noste sprintissä päällä. Tässä nähdään Nydalen tekee jotain kummallista tässä, ilmeisesti rastille 12. Takakautta varma reitti, suunnistusvalinta. Tuolta mutta sitten taustalta lähestyy jo tämä ryhmä, missä on Tampereen Pyrintö ja Helsingin suunnistajat muun muassa ihan hyvissä asemissa ovat viestikannalta tällä hetkellä. Katsotaanpa sitten, kenenkä kyytiin tästä päästään. Ja taitaa olla Nydalenin se kolmosjoukkue. Sitten on numero 13 siinä ja numero 14 se on Ikalisten nouseva voima. Ja sitten siellä oli Turun Metsäkävi, että siinä Kalevan Rastin kakkosjoukkue. Ja sinne torikokouksen keskelle nyt sitten pyrkivät nämä suunnistajat tällä toisella osalla. Siellä ykkösosuuden miehet ottavat vielä suuntaa seuraavalle ja pidetään neuvonpitoa. Katsotaanpa nyt, ketkä kaikki sinne sitten mahtuivat tähän ryhmään. Siinä on iso porukka ja sieltä tulee nyt kunnon jono. Suomalaisjoukkueita siinä nämä mainitut Metsäkävijät, Nouski ja Kalevan Rastin kakkonen ja sitten siellä on Stura Tuuna ja tuo Nydalen kolmosjoukkue UK Linee. Saadaanko siihen sitten kuinka pian jo mahdollisesti se seuraava ryhmä?
Tässä 2 yksittäistä, eli Ian Tyrvin 2 ja nimenomaan Ydals SK:n ykkösjoukkue. Eli Sander Artse, joka teki tuon hieman ehkä erikoisen reitin valinnan tuohon edeltävälle rastille. Saattaa olla, että tuolla taustalla jo häämöttää tämä seuraava isompi ryhmä, jossa on muutamia suomalaisjoukkueita, erityisesti Helsingin suunnistajia. Ja Tampereen Pyrinnön asetelma kiinnostaa tässä vaiheessa. Sehän oli luokkaa 3,5. 50 sekuntia oli tuosta edellisestä ryhmästä ja ero kärki oli 3.06 Antto Kuukalla. Kyllä. Jussi Raasakka siellä Helsingin suunnistajien juoksija hieman taaempana. Ja nyt se 50 sekuntia täyttyy. Tuleeko tästä oikealta nyt hieman oikealta, valoryhmä? kyllä. Sieltä pudotellaan nyt vähän eri linjalla kuin tuo edellinen sieltä. Ja se on mielestäni juurikin Jussi Raasakan hahmo. Hän on siirtynyt tämän letkan veturiksi. Sitten siinä on IFK Göteborg, Topias Harola, Tampereen Pyrintö, Antto Kuukka, UK Ravinen, Axel Granqvist, Espoon suunta, MS Parma, Paimion Rasti, Maalungs, Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkue, Topias Helminen, Lahden suunnistajat, Aleksi Anttolainen. Varmaan kakkonenkin siellä Kristo Heima. Nyt on aika iso ryhmä tuossa. Kaiken kaikkiaan nyt 39 joukkuetta on käynyt. Viimeisenä IFK Göteborgin kakkosjoukkueen Vetterud Bråten. 3.29. Eli tässä on nyt tiivis nippu. Siellä on 2 tuollaista ryhmää nyt ja niiden välissä tuo minuutin verran. Ja kärki kolmikko pitää edelleen asemansa. Katsotaan sitten pureeko jossain vaiheessa hajonta siinä kohtaa. Tämän Kölirastin jälkeen hän tapahtui ensimmäisellä osuudella. Tapahtui hirveitä. Helsingin suunnistajat oli vaikeuksissa. Tampereen Pyrinnöllä oli haasteita. Totta kai nyt tuossa on jo syntynyt jonkun verran uraakin, mikä ei nyt välttämättä helpota, mutta toisaalta kyllä joku ura sinne rasteillekin vie. Nämä isot ryhmät kun tulee, niin siinä kyllä väistämättä tapahtuu erkaantumisia. Jos jollakin ei ihan täysin ole se oma karttakontrolli siinä päällä, niin silloin saattaa tulla virhe. Ja tässä on nyt semmoinen tilanne, että aika pitkään on kuitenkin tultu taas putkipätkää ja siinä voi niillä, jotka ei sitä letkaa vedä, niin fokus vähän kadota ja siinä se virheen mahdollisuus sitten tulee. Monesti sitä kuitenkin mielellään jatkaisi sinne samaan suuntaan koko ajan, mihin se letkan veturi menee, mutta onko se oma rasti sitten siellä, niin sen näkee. Ja tuolta meidän TuS Jukola Kingsin manageri Janne Salmi tiedotti ja muistutti myös siitä, että Sören Trane Ödymin isä Rasmus Ödym on yksi näistä Jukolan Kingseistä voittaja vuodelta 1994. Ja samalla pitäisi nyt sitten kysäistä tietysti Jannelta, että onko nyt Roide Haasista tietoa, koska jostain syystä tuo tulos ei edelleenkään ainakaan meillä näy. Voihan se olla toki selostajakin ammattitaidon puutetta. Kalevan Rastia nyt odotellaan näihin kuviin kyllä. Ja olisiko Lauri Nenosella jatkunut sitten hyvä tahti vielä? Siinä vähän isompi ryhmä taas on lähestymässä tätä rastia. Onko Nenonen tässä? Hän oliko 6.15 suurin piirtein se ero siinä edellisessä väliaikapisteessä. Ja jos on tässä mukana, niin ihan hyvin näyttää kulkevan. Einari Heinaro ainakin oli siinä ryhmässä ja niin on Lauri Nenonenkin. Eli tässä on semmoinen ihan hyvä porukka kasassa. Ei nyt mitään huippujoukkueita ainakaan paperilla, mutta ero kärkeen on ihan sama kuin edellisellä väliaikapisteellä. Siinä suomalaisjoukkueesta on siis Helsingin suunnistajien kakkosen Einari Heinaro, sitten Turun Metsänkävelen kakkosen Marek Minar, Kalevan Rasti. Ja hiiden kiertäjät roikkuu hyvin mukana Arttu Aaltonen nyt siellä 49. Anttolan urheilijat Juha Hyyryläinen sija 51 ja vielä sieltä Navin kakkonen Joonas Ahola 6.09 ja 57 joukkuetta. Tässä tuon 6,8 kilometrin kärki. Kuten todettua, 3 on nyt erossa minuutin verran. Sitten tuo ensimmäinen isompi ryhmä sijaan 21 tai tuonne 20 ja sitten jälleen reikää ja mennään tästä sitten jälleen eteenpäin tunnelmissa.
No niin, hyvät ystävät ja seuratoverit, nyt ollaan taas täällä Jukolan yöhön menossa ja ennen kuin ilta pimenee ja päästään kilpailun tuoksinaan, niin käydään nopeasti läpi meidän seuran arvot. Ensimmäinen meidän seuran arvoista on rohkeus. Rohkeus! Toinen meidän seuran tärkeä arvo on näyttävyys. Näyttävyys! Ja kolmas, ehkä meidän seuran arvoista tärkein, on yhteisöllisyys. Yhteisöllisyys! Nyt on muuten hurmoshenkiä päällä, en tiedä mikä on meininki, mutta hei, kukas sinä oot? Hillon Kari, morjesta. Okei, mitä siis? Ja lukee vähän jotain niin kuin suunnilleen, että ollaan ultria, siis ootteko te jotain futistyyppejä? No meissä niitäkin, mutta kestävyysurheilun saralla tässä viime vuodet on kynnetty. Just, eli mikä on Downtown 65? Me tullaan tuolta Länsi-Vantaalta, pinkkejä, keski-ikäisiä ikämiehiä, noin 80 joukkoja laajalla rintamalla tämän tyyppisissä tapahtumissa ja monessa muussakin. Just, no mitä tää nyt sitten, onko tää niinku hengen luontia vai niinku, mikä meininki? No, tää on sitä meidän perustoimintaa, että saadaan tapahtuma käyntiin ja katalysoidaan toinen toisiamme ja yhteisöllistä meininkiä. Ja mistä tulee 65? Se tulee tuolta Länsi-Vantaan postinumeroalueelta, Rajatorppaa. Just, 01650. Ootteko ihan niin kuin sitten silleenkin, että meinaatteko suunnistaa ja löytää rastitkin, että kuinka pitkälle tämä henki kantaa? Kyllähän se kantaa. Se kantaa ihan loppuun asti ja vähän sen ylikin vielä. Karonkkaan saakka. Oho, okei, selvä. Hyödyntäkääs vielä, miten se olisi pieni antisadetanssi tähän? Totta kai. No niin. Pakkapäivän, panna puita uuniin. Aika näyttää, et on tehty sitä duunia. Mikki on päällä, taas tossujuura. No siinä oli palkkapäivää kerrakseen Downtown 65 miehillä, kun kärki tulee 8,5 ja sama kolmikko jatkaa. Ei ole hajonnat purreet tässä kohtaa näihin miehiin. Faarun Tiisvilde, KV ja Pan Kristianstad edelleen yhdessä. Nyt minullekin selvisi, mistä se 65 tuohon seuran nimeen tulee. Aina tulee uutta tietoa ja sivistyy Jukolan lähetyksiinkin aikana. Ja Halden pummaa, näin nähdään kyllä siellä joillekin hajonnat puree ja heijaa, nyt ollaan sitten kaukana ja tässä pitkään. on aseteltu 10 minuutin häntä tähän Haldenille, se varmaan kuvaa sitä mitä on odotettavissa tässä, eli valtavan iso virhe, ei nyt varmaan sitä 10 minuuttia, mutta useita minuuttia kuitenkin. Kyllä tämä Kotka-Jukola nyt osoittaa kyllä hurjuutensa. Jos viime vuonna Mikkelissä oli aika rajut radat, kovat korkeuserot, niin nyt kyllä suunnistusteknisesti ratamestarin juonet tuntuvat purevan. Ja eihän sitä toki helpota tämä sadesää, vaikka sitä nyt ollaan tässä kyllästymiseen saakka jankattu, niin kyllä se yösuunnistusta muuttaa aika lailla. Downtown 65 kulkee ensimmäisen osuuden jälkeen siellä 308. Lauri Viitanen sille vei viestiä, Kimmo Vilska nyt jatkaa. Ja ensimmäiseen vaihtoon on saatu 1052 joukkuetta, Lost and Not Found viimeisenä Aaro Oivo. Ja samaa eroa pitää edelleen ja Stura Tuuna, Nydalens SK3, Turun Metsänkävijät, Nydalensin ykkösjoukkue Hagaby, Opsaal. Mutta harvennusta on nyt sitten tapahtunut. Nimittäin siinä oli kuitenkin aika iso määrä joukkueita, missä on muun muassa nyt Ikaalinen ja Mikko Knuuttila. Uko Line 10.207. Siinä taitaa olla Ikaalinen. Hyrvingin kakkonen, Iko Hopehuskonen oli sitten myöskin Nouski ja Kalevan Rastin kakkonen, mutta vähän siinä on nyt tullut rakoa jälleen. Göteborg Majorina IFK Umeå vielä tässä samassa ryhmässä, 2.19 on Umeån ero kärkeen. Ja jos katsotaan se edellinen väliaikarasti, se oli Nouskilla 1.25 kärkeen. Seuraavana voisi olla odotuksissa sitten jo. Ja Raasakka. Ja kyllä, ja tulikin jo. Ei tarvinnut kauan odottaa. Raasakalla on erittäin hyvä tahti tällä hetkellä päällä ja totta kai ne päävastustajat siellä edellä Nydalens Stura Tuuna menee, mutta ei enää mitenkään järisyttävän kaukana ja
Tässä olisi hyvä luoda nyt Topi Syrjäläiselle hyviä asetelmia siihen lähtee kolmannelle osuudelle, koska Stora Tuna, Joakim Svensk ja Nydalenin Lukas Liiland tuskin jää hirveästi odottelemaan tuossa startissa. Eli tässä on tiukat hetket nyt käsillä, mutta Jussi Raasakalla on kyllä nuoli vahvasti ylöspäin. Nyt tekee loistavaa työtä. Toivotaan, että tuo viimeinen 3 kilometriä vielä osuu hahloon hyvin. Siinä on Axel Granqvist Ravinen nyt samassa ryhmässä ja kyllä tuo Raasakan suoritus on ollut vertaansa vailla. Hän on ollut osuuden nopein tähän mennessä, ainoana alle 51 minuuttia tähän mennessä. Tampereen Pyrintö kävi siinä siellä 20, näimme kuvissa, ja hetki sitten Aleksi Anttolainen vei Lahden suunnistajan viestiä siellä 22. Ja Paimion Rasti 24. Tullinge SK, IFK Göteborg ja MS Parma yhdessä siinä Topias Arola ja Tuukka Mäkinen. Pyrinnön 2. Södertelje Eksjö. Ero painuu jo yli 4 minuuttia tässä kohtaa. Espoon suunta suomalaisjoukkueesta siellä 32. Lari Perru siinä edellä, Pekke Lagertz ja Anders Wister. Ja Heming kammoittelee myöskin vielä mukana 33. Sitten nähdään tätä alarinteen hajontaa ja tässähän Kasper Fosserilla oli ykkösosuudella vähän vaikeuksia ja siinä ilmeisesti lopullisesti Simon Imark sitten jätti. Siinä ihan sujuvasti KV ja Faruk Tiisvide poimii oman hajonnan, kunnes kuten myös perässä Nydalen Stora Tuna Tumella sekin tulee hyvin, mutta nyt KV:lla vaikuttaa olevan pieniä suunnistusteknisiä ongelmia. Kuvitteliko Sild jo tulleensa tuo soistuvan yli ja lähti ikään kuin seuraamaan sitä reunaa liian aikaisin? Siinä on ilmeisesti sopivan näköistä varvikkoa tai vastaavaa, tai näkikö hän sitten jotain, mikä hänet vei sinne? Tuollainen kivikkohan tuo rasti on ja hetkessä tanskalaissuunnistaja Sören Trane Ödum karkaa. Ja mehän emme tiedä sitten mikä on Pan Kristianstad ja Jesper Johanssonin tilanne. Hänellä ei ole GPS-laitetta mukana. Eli Pan Kristianstad ei kuulu näihin seurannassa oleviin joukkueisiin. Siinä Ravinen ja Line ihan pientä mutkaa tekee tuohon omalle O-hajonnalle rastilla 17. Raasakalla näyttää eli Helsingin suunnistajilla kulkeva edelleen hyvin ja ei nyt mitenkään mahdottoman kaukana siellä edessä Nydalen Stora Tuna. Eli hyvä on asetelma tällä hetkellä. Seisoko siellä nyt Anton Kuukka melko pitkään tuolla väärällä rastilla, koittaa paikallistaa itseään. Tekee tietysti viisaasti siinä mielessä, että turhaan lähteä säntäilemään. Siitä alkaa äkkiä virheminuutit kertymään, mutta vaikea on pienestä notkosta paikallistaa tuossa rinteessä. Todennäköisesti aika samanlaista muotoa on paljon, kun tiedetään, että kartoittaja Janne Wegman ei jokaista painaumaa kartalle piirrä. Hieman on nyt Tampereen Pyrintö jäämässä siinä kuitenkin takamatkalle tuossa esimerkiksi Helsingin suunnistajiin verrattuna ja siellä edellä toki Stora Tuna Nydalen, että tässä on nyt tiukat paikat sitten Anton Kuukalla puristaa tähän loppuun sitä eroa mahdollisesti pienemmäksi. Ja taustalta yritetään sitten katsoa missä menee Kalevan rasti, tuo 4. väliaikapiste, eli on varmasti lähestymässä sitä edellistä väliaikapistettä. Lauri Nenonen ihan kelpo suoritusta tehnyt sen ensimmäisen ison virheen jälkeen. Mutta hankalahan sitä kärkeä siinä saavuttaa. Nyt eroa on 7.04 eli pikkusen on tullut kuitenkin lisää tässä edellisellä sektorilla. Siinä oli nyt vähän huonompi jakso, sitten menee edelleen yhdessä HSN 2 Einari Heinaron kanssa, kun me seuraamme numeroa 8. Farum Tiisvilde. Ja nyt taisin puhua tuossa, ei kyllä, siellä on nimenomaan Sören Trane Ödum. Siinä aivan tuohon alkuperäiseen juoksujärjestykseen onkin näköjään tullut muutos, mutta kyllä Sören Trane Ödum siinä vie tuota viestiä ja on tällä hetkellä yksin, koska näimme sen Lauri Sildin hapuilun. Mutta oranssi paita vilahti siinä, eli Pan Kristianstad on perässä. Eli nämä 2 joukkuetta nyt sitten
kilpailun kärjessä ja KV tuon GPS-hännän verran perässä. Näkee mahdollisesti tuolla polulla. Toki siellä menee ykkösosuudenkin viestinviejä, mutta saattaa nähdä vilauksia. Tiesi toki, että virheen teki. Ja tässä juuri Lauri Silti. Erinomaisen taitavia suunnistajia. Siltilläkin jo ikää 36 vuotta. Kaksikertainen Jukola voittaja ja on niitä viimeisiä suomalaisvoittoja KV-väreissä ottanut. Ja varmaan keskimatkalla 6. vuonna 2014. Ei varmaan mitenkään vieras maastotyyppi hänelle, kun katsoo näitä kuvia tässä, että varmasti Virossa juuri tämän tyyppistä maastoa paljon löytyy, missä on aika matalaa muotoa ja pitää pitkiä matkoja pystyy kulkemaan kompassilla. Ja nämä Silti-veljekset Lauri ja Timohan on erittäin meritoituneita yösuunnistajia ja on treenanneet paljon yöllä, niin tässä on varmaan ihan semmoinen kotonen meininki tällä hetkellä päällä. Samalla kun seuraamme tätä upeaa juoksukamerakuvaa tuolla Lauri Siltin takana, niin todetaan nyt, että kyllä sieltä TuS Jukola Kings ja Troy de Haas on tullut sitten läpi tuon osuutensa siellä 909, eli siellä vaan nyt jotain hämmennystä oli, että näitä mitään väliaikoja ei kirjautunut, mutta näin Turun Jukola-voittajat jatkavat taivaltaan ja keskinäinen kilpailu on kovaa, nimittäin Matias Nikli vaihtoisella 643. Kiitoksia Jannelle, joka pitää meidät myöskin hyvin ajan tasalla. Toivottavasti Janne malttaa hieman levätä myöskin sitten, kun oma osuus siellä odottaa. Ja siitä mennään vastaan tulevan letkan kanssa ristiin ja me siirrymme jo tälle viimeiselle väliaikarastille tällä toisella osulla 10,4 kilometrin kohtaan. Ollaan siis Ahon rastilla Kiitoradan päässä ja 2 suunnistajaa, mitä todennäköisimmin on lähestymässä hetken kuluttua. Tanskalaisjoukkue Farum Tiisvilde ja sen suunnistaja Sören Trane Ödum oli hetki sitten kärkipaikalla ja on sitä edelleen. Kuinka kaukana on sitten oranssipaitainen Uko Pan Kristianstad? Siinä 9 sekuntia. Oletettavasti KV Lauri Silti myös lähestyy tässä ihan hetken kuluttua. Ei ollut kovin kaukana kuitenkaan kärjestä. Siinä juuri numero 10 KV, 29 sekuntia. Ja se on nyt tuollainen pieni taktinen ero, kun hän lähettää kohta velipojaa sitten tuonne pitkälle yöosuudelle, joka odottaa 14,7-14,9 kilometriä. Siinä on kyllä aika herkullinen paikka Timo Siltille lähteä noin läheltä kärkeä. Kuten mainittu, niin Siltin veljekset kyllä pitää paljon yösuunnistuksesta ja Timokin on eräänlainen pitkän matkan mies, vannoutunut arpisen harjoittelun suorittaja, eli kestävyyttä varmaan riittää. Ja kun takaa lähtee sitten näinkin kovat 2 joukkuetta kuin Stora Tuna ja Nydalen Sasko, niin tässä on ihan kova porukka nyt hyvin lähellä kärkeä. Ja nyt oikeastaan jäädään sitten jännäämään, että miten lähellä Helsingin suunnistajat on. Toivottavasti mahdollisimman lähellä siinä, nimittäin nuo 2 ehkä kovinta ennakkosuosikkia nähtiin hetki sitten iskemässä kyllä juoksukamerassa todella tuimaa kyytiä. Stora Tunan Ville Johansson, joka ei ole aikaisemmin näillä pitkillä yöosuuksilla ollut kantamassa vastuuta. Ja itse mietin, että tässä voisi olla Stora Tunan se heikko lenkki. Johansson on yleensä päässyt juoksemaan melko rauhassa näitä 4- tai 5-osuuksia, mutta on tänään selviytynyt kyllä kunnialla tästä omasta osuudesta. Numero 8 Farum Tiisvilde. Sören Trane Ödum lähestyy tuota viimeistä rastia ja on lähettämässä sitten tuokion kuluttua Nils Elton Jokumsenin tuolle pitkälle yöosuudelle. Ja tässä tosiaan kyllä kello käy sellaista tahtia, että ollaan parisenkymmentä minuuttia, ei anteeksi, 10 minuuttia ollaan tuosta aikataulusta suunnilleen jäljessä, jos oikein nyt Mattilan taulukoita tulkitsen.
Ja pimeys on edelleen kyllä todella, se on käsin kosketeltava, jos sellaista ilmaisua voidaan käyttää samalla, kun tanskalaisjoukkue kaartuu tuolta viimeiseltä kumpareelta tähän asfalttisuoralle, josta 2,5 tuntia sitten säntäsivät matkaan nämä Jukolan Jussit, ja onhan siellä näitä naisjoukkueita ja suunnistajiakin mukana. Kaiken kaikkiaan se 1800 joukkuetta sinne ampaisi vähän reilut, ja tällä hetkellä niistä vajaa 1300 on löytänyt tiensä ensimmäiseen vaihtoon. Ja näin tulee sitten kärki tähän kakkosvaihtoon. 11,2 kilometriä on takana. Ja tanskalaiskomennossa en olisi Antti Harju tätä ehkä kuitenkaan uskonut tässä vaiheessa kilpailua. Suomalaisessa metsässä yösuunnistusviestiä viemässä 24 kilometriä juostu ja Farum Tiisville Tanskasta johtaa. Ei se välttämättä nyt ollut tälläkään mielessä, että kyllä ne joukkueet, minkä ajatteli tässä vaiheessa vievän viestiä, niin tulee tuossa hetken kuluttua, ei tosin kovin kaukana. Mutta kuitenkin hieno meriitti tietysti Farum Tiisvilden viestinviejälle tulla Jukolan viesti kärjessä vaihtoon, että ei sitä joka pojalla välttämättä sitäkään titteliä ole. Ja jos Sörentranen Ödumilla ikää on 25 vuotta, niin kyllä sieltä aikamoinen poikainen nyt sitten lähti. Nils Elton Jokumsen 19V. Siinä on kunnon yövuoro edessä, mutta eihän tuo parempaa paikkaa ole lähteä. Siitä vain kärjessä matkaa ja omaa hyvää työtä, ja kyllähän nämä ainakin lähialueen maastot myöskin tanskalaisille sopii. Onhan siinä samanlaista elementtiä, juuri nämä tasaiset, vihreät, pistemäiset kohteet. Nydalens ja Stora Tuna ovat nyt tuon minuutin ja muutaman sekunnin kärjestä, ja tämä on kyllä vähän suomalaisille kärkijoukkueille huono uutinen, kun kaksikko pääsee liikkeelle tälle kolmannelle osuudelle. Joakim Svensk lähtee viemään sitten tuota viestiä. Stora Tunan väreissä. Ja samalla kun siinä sitten miehet tulevat vaihtoon, niin mennään kuulemaan myöskin osuuden kärkimiehen mietteitä. Sörentranen Ödum, you are smiling. I understand why. Your team is leading here in Finland after night orienteering. So what are your thoughts? It's an amazing feeling. It was really fun in the forest. Just difficult orienteering all the way. And I ran together with Kovi and Pan Kristianstad, and they were really good to have me when I was making some small mistakes. They could correct me and I could continue with them, so it was really good. How does it feel being in a leading position? I was not expecting it today. I was supposed to run the third leg, but I woke up feeling a bit sick this morning, so I switched leg with Nils, who's running a third leg now. So I'm just very happy that he wanted to take the longer leg, because I wasn't too certain about my own skills today, but it felt really good. So now I'm just hoping to see Nils do. He's only 18 years old, so today he'll earn his hair on the chest. Yeah, what do you think about being first, go to the forest and being only 18? I'm nervous on his behalf. It's a big task, but he's a really talented guy. So I'm looking forward to see him do a good job. Yeah. Go and watch him do it. Thank you so much. Siinä toki tyytyväinen Sörentranen Ödum ja totesi, että oli hauskaa. Oli varmaan ensimmäinen, joka oikein nautti siitä, että oli hauskaa tulla maastossa, ja totta kai erittäin tyytyväinen ja iloinen, ja oli ihminen tunne se, että kärkipaikaa tuli ja ei odottanut sitä. Kertoi myöskin siitä, minkä näimme kuvissa, eli että tuo kolmikko oli yhdessä, ja jos siellä vähän teki koukkua, niin sitten kaverit pelastivat, ja kyllähän tuollainen pieni ryhmä se mahdollistaa hyvän viestisuunnistuksen. Ja tilanne oli juuri se, että hänen piti juosta alun perin tuo kolmas osuus, mutta tunsi itsensä aamulla hieman sairaaksi, ja näin vaihtoivat osuudet sitten tosiaan vasta 19 vuotta täyttävän Nils Elton Jokumsenin kanssa, ja nyt tietysti odotukset on, että hyvin tämä nuori mies sieltä sitten selviää, että on lahjakas ja
tulevaisuuden toivo ehdottomasti. Ja me jäämme seuraamaan, miten käy samalla, kun vaihtoon on saatu sitten jo myös Helsingin suunnista ja MS Parma sekä Tampereen Pyrintö. Ja parhaana suomalaisseurana tällä hetkellä viestissä painelee KV, Lauri Silde. Kerro vähän, minkälainen oli osuus? Oli semmoinen, niin kuin me odotimme. Me ollaan hyvin valmistautuneet ja koska mun fyysinen vire ei ole ehkä ihan paras tällä hetkellä, niin piti luottaa hyvän teknisen suorituksen ja mun mielestä se onnistui. Vaikka lopussa tuli pieni virhe ja se oli vaan sen takia, että siellä maastossa oli yksi, totta kai nyt on kaikki niin kuin katon suo, pitäisi olla jo rasti. Pysähtyin, tarkistasin tilanne ja sitten jatkaisin. Eli sinne meni puoli minuuttia ehkä, mutta mä en sanoisi, että se oli iso virhe. Se oli vähän niin kuin, otan vähän rauhallisesti ja otetaan rasti kuitenkin. Mä oon tyytyväinen. Joo, nyt sä annoit meille selityksen sille, mitä me siinä nähtiin, että mitä siinä tapahtui. Nyt ei muuta kuin jännäämään, miten teillä käy. Kiitos. Kiitos paljon. Näin siinä Lauri vahvisti sen, mitä mekin vähän arvelimme, ja eihän tuo ero nyt vaihdossa ole kuin 47 sekuntia. Tosiaan 4. ja 5. vaihtoivat Nydalensa Stura Tuuna, ja siellä nyt Lukas Liland ja Joakim Svensk. Useinhan Jesper Svensk on ollut se, joka on kantanut vastuun tästä pitkästä yöosuudesta, mutta katsotaan miten sitten Joakimilla tänään menee. Turun metsäkävijät 6. Ikallisten nousee voima 7. Tuo reilu 2 minuuttia eroa kärkeen. Ja Jussi Raasakka teki tänään sankarillisia tekoja. Tähän mennessä osuuden nopein aika 1:04.48. Helsingin suunnistajat nousi sieltä alhosta sijalle 14 ja on pelissä mukana 3:03 kärkeen, ja mennäänpä kuulemaan mitä miettii nyt yön sankari Jussi Raasakka. Niin, Jussi Raasakka, osuuden nopein, miltä se kuulostaa? Kyllä se kuulostaa tosi hyvältä ja no ei voi muuta kuin olla tyytyväinen siihen. Oliko myös sellainen tunne, että kaikki meni nyt hyvin? No joo, mä tein siellä kyllä virhettä ja oli kyllä niinku todella vaikeaa suunnistusta, mutta mä tajusin myös, että se on niin vaikeaa, että se on ihan ok tehdä vähän virhettä, että kunhan se pysyy sillään niinku suunnilleen kasassa, niin kyllä mä todennäköisesti on nopein tällä osuudella. Ahaa, eli sulla oli jo ajatuksenakin se, että näin voi käydä. Kyllä mä ajattelin, että mä oon varmaan nopea. No, sankarillisia tekoja teit, kuten Timo Saarinen selostamassakin totesi, ja nostit nyt Helsingin suunnistajat takaisin vähän niin kuin kuitenkin kamppailuun mukaan, niin minkälainen fiilis? Hyvä fiilis. Se oli se, mitä mun piti tehdä tässä. Joo. Sä hoidit se, mitä käskettiin? Joo, ei tässä oikein muuta ole tehtävissä. Hyvä, kiitos. Jäädään seuraamaan, miten teille käy. Kiitoksia. Kiitos. Siinä oli itseluottamusmiehellä tapissa. Vähän niinäkin meni hämmennyksiä. Kyllä mekin täällä Atikassa toisiamme katselimme sillä silmällä, että kyllä ei Raasakalla ainakaan voi todeta, että olisi nöyrästi oltu liikkeelle. Ja silloin kun se homma osuu, niin mikä siinä? Ja kyllähän miehen olemuksesta tuo ilo ja hymy, se purkautui, kun mietitään sitä, että vuosi sitten Mikkelissä oltiin kyllä aika lailla kallella kypärin ja allapäin, niin nyt oli aivan uusi mies, ja kyllä se kunto ja suoritustaito, se osui tänään oikeaan paikkaan, ja Helsingin suunnistajat palasi peliin mukaan. Missä sitten tulee Kalevan rasti? Siinä edellisessä väliajassa katselin, niin Lauri Nenosen pienet ongelmat on jatkunut tässä loppuradasta, että se hyvin alkanut takaa jo on kuitenkin vähän kuihtunut. On tulossa kohta vaihtoon, mutta Kalevan rasti ero lienee luokkaa 9 minuuttia. Ja se on tietysti aika kova taka-ajettavaksi, kun ne kaikkein pahimmat vastustajat on ihan siinä kärjen tuntumassa kuitenkin. Tässä Helsingin suunnista 2. Einari Heinaro tuli vaihtoon. Hänhän oli siellä pitkään Nenosen porukoissa, mutta on pystynyt kääntämään tässä edukseen loppuradalta tämän taistelun. Uko Orion siinä, sitten Ulan Norska. Tässä taitaa olla Lauri Nenonen. Siinä on Lauri Nenonen ja Kalevan rasti, niin sinne lähtevät nyt yhtä aikaa pitkälle osuudelle Daniel Hupman sekä Daniel Polehovski. Eli nyt kohtaavat sekä kokemus että nuoruus. Hupman pitkälle jo
käy 50 eli yli 40 kaveri ja sitten Bolehowski vastaavasti nuorten maailmanmestari, joten mielenkiintoista nähdä mitä tapahtuu. Mutta tässä osuuden ykkönen Farum Tiisvilde, Sören Tranödu. Jukolan viesti Kotkassa se etenee ja tilanne toisessa vaihdossa on tämä. Farum Tiisvilden johdolla mennään. Pan Kristianstad toisena, KV kolmantena ja sitten siitä eteenpäin listaa aina tuonne 20 saakka. Ja suomalaisittain todella ilon aihe se, että Helsingin suunnistajat nyt siellä 14.304 kärjen takana, kun Topi Syrjäläinen ampaisee matkaan. Täältä löytyvät Pyrinnön molemmat joukkueet, sieltä 22 ja 23. Pyrinnön ykkösessä pitkälle yölle on lähtenyt matkaan Severi Kymäläinen. No niin, nyt täältä löytyy myös sitten oman osuutensa jälkeen Juha-Pekka Loikas. Sinä olet myös jääkiekkoilija, eli jääkiekon Suomen mestari HPK:n riveistä sieltä 2006, mutta myös kova suunnistusmies. Kerro ensin, että miten tänään avausosuus meni? No, avausosuus meni ihan kohtuullisen hyvin. Heti ykkösrasti tosi joutui hakemaan vähän ja sitä kautta sai vähän rytmistä kiinni, mutta loppujen lopuksi niin ihan ok tähän oman kuntotason nähden. No harvemmin täällä jääkiekkoilijoita näkee suunnistusympyröissä, mutta sullako on niin kuin molemmat lajit kulkenut koko ajan vähän niin rinta rinnan? No nuoresta asti on suunnistanut ja sitten jossain vaiheessa kun jääkiekko nousi ykköslajiksi, niin suunnistus jäi vähän vähemmälle, mutta ollaan kaveriporukalla tässä näin pitkän aikaa käyty Jukolan viestiä juoksemassa. Niin, mistä sulle tuli nämä molemmat lajit vähän niin kuin elämään? Ne on ihan pienestä pitäen, että suunnistamisen aloitin varmaan alle kouluikäisenä ja samaten jääkiekon 6-vuotiaana ja siinä ne on mennyt sitten rinta rinnan. Mutta tosiaan jääkiekko jossain vaiheessa nousi sitten ykköslajiksi. Pystykö ammentamaan toisesta jotenkin toiseen lajiin? No vaikea sanoa, onhan ne aika erilaisia, että silloin huomasi, että kun alkoi jääkiekko panostaa, niin se karsi vähän suunnistuskuntoa ja juoksukuntoa, mutta pääsääntöisesti niin ihan hyvin tuossa on pystynyt näitä molempia rintarinnan harrastamaan. No, sä teit silloin Ässiä vastaan 2006 siinä viimeisessä ratkaisevassa pelissä se viimeisen maalin sinne tyhjiin ja sitten mestaruus siitä, niin se on ollut varmaan ikimuistoinen hetki. No olihan se uran kohokohta, että aivan loistava saavutus niin itselle kuin Hämeenlinnalle silloin aikana. Oliko tänään mikään rasti, että kun sen löysit, niin saiko yhtään samanlaista tunnetta? No ei ehkä ihan samanlaista, että kyllä se oli vähän toista luokkaa. Mutta tuleeko niitä sellaisia, oliko tänään sellaisia hyviä hetkiä kuitenkin rastin löytymisen jälkeen? No oli joo, kyllä se muutama aika paha rasti sattui olemaan ja rasti väli varsinkin, että ne kun onnistui ihan hyvin, niin kyllä siinä tuli hyvä fiilis sitten. Hyvä niin. Kiitokset. Kiitos. Tasan kello 22 siepataan kartat ja Jukolan veljekset juoksevat kuin jänikset ja villit oinaa. Otsalamput sen kuin loistavat. Kyllä, täällä on aivan pimeää. Monelle urheilulajille antaa taatusti hyvät pohjat, jos harrastaa silloin tällöin suunnistusta. Me ollaan täällä Ylen studiossa vilkkaasti katseltu, seurailtu Aten kanssa Ylen chattia. Ensimmäistä kertaa nimittäin on Jukolassa chat mukana. Sinä voit Yle Areenan kautta osallistua tähän chattiin ja Atte sitä täällä moderoi. Atte, minkälaista suhinaa on ollut chatissa? No ilta ja yö etenee, mutta chatissa keskustelu on ollut aktiivista. Täällä esimerkiksi nimimerkki Pettu Vetinen kertoo, että hän seuraa lähetystä TV:stä, Areenasta chattailee ja online-seurannasta seuraa sitten puolison etenemistä metsässä. Ei kuulemma väsytä. Okei, hyvä.
Jukolan muistoja on tullut paljon, niitä on tullut muun muassa niin kuin talkoolaisena olevilta. Tänäänkin varmasti moni talkoolainen tuolla saa ikimuistoisia Jukolan muistoja, tsemppiä kaikille sinne. Yksi mieleenpainuva on varmasti ollut Timo Jukalla muutaman vuoden takaa Porvoon Jukolasta. Hän on ollut siellä Kasper Fosserin kanssa etsimässä hukkunutta emittiä muun muassa vessasta. Sitähän ei loppujen lopuksi löytynyt ja hylkäys tässä taisi olla sitten lopputuloksena, mutta siinä on varmasti semmoinen tarina, mitä on saanut kertoa sitten myöhemmin. Ja yksi ryhmä, mikä saa paljon ihailua chatissa, on meidän kamerahenkilöt, jotka juoksee tuolla metässä aika kovaa ravia. Joo, sen verran voidaan paljastaa, että siis hiihtotaustaisia kameran miehiä tuolla juoksee hyvin peesissä mukana, kun kärki menee metsän uumenissa. Mutta oliko siellä vielä selostajille joku kysymys tullut chatin kautta? No täältä tulee Maria P. nimimerkki kertoo, että hän on käynyt katsomassa Jukolan viestiä Joutsenossa 90-luvulla. Silloinkin oli pimeää ja tähän pimeyteen liittyen tulee kysymys nimimerkiltä Delf. Mikä onkaan Jukolan tarina? Miksi juostaan yöllä? No niin, otetaanpa Antti kiinni. Miksi juostaan yöllä? Se lienee alun perin aikanaan vuonna 1949, kun tämä Jukolan viesti on alkuunsa saanut, niin se on ollut tätä viestin viemistä läpi kesäisen yön ja silloinhan aikanaan ei juostu tällä tavalla yhdestä kilpailukeskuksesta, vaan viestiä vietiin paikasta toiseen ja se alkoi jostain ja päättyi sitten johonkin, mutta tosiaan kaukometsäläiset on tuo taustayhteisö ja sieltä ehkä sitten tuota tarinaa voidaan vähän tarkentaa myöskin. Haluatko tähän jotain vielä maustaa lisää? Ei, kyllä tässä nyt odotellaan pikkuhiljaa kärkeä saapuvaksi tonne väliaikarastille ja katsotaan miten tämän vuoden Jukolan yö etenee. Totta kai se on jotenkin varmastikin kaikille itsestään selvää, että tottahan Jukolan viestissä yöllä suunnistetaan läpi kesäisen yön ja tänään se on aika synkkä. On nähty jo paljon tapahtumia tässä kahdella ensimmäisellä osuudella ja oikeastaan sitä voi toivoa, että tässä kolmannella osuudella myöskin pikkusen tilanteet vaihtelee ja viesti säilyy jännittävänä. Lähtöasetelma ainakin oli aika herkullinen. Ja siinä kun nähtiin vähän tuota GPS-kuvaa, niin myös siitä, että millainen tuo ensimmäinen hajonta sitten oli. Ja kyllä siinä kolmannellakin osuudella vaikeuksia oli. Tämän osuuden mitta siis lähes tuo 15 kilometriä pisin yöosuus ja se tulee nyt olemaan todennäköisesti koko ajan yösuunnistusta. Ja katsoppa siinä, Lukas Liland, Nydalens SK on avannut kaikkein terävimmin tässä vaiheessa ja noussut kärkipaikalleen. Missä eikä on muita sitten näy. Stura Tuuna. Niin, tai näkyy muita kyllä. Kyllä, mutta ei niitä viestinviejä, joita me tähän nyt odotamme väliaikojen puitteissa. Nyt sieltä tullaan vähän vauhdikkaammin. Kyllä, Turun metsänkävijät ja se on nyt Samu Heiska sitten. Ja kärjessä lähtenyt Farum Tiisfield, Nils Elton Jokumsen. Varsin hyvä alku on pystynyt tuossa olemaan asemissa. Sitten UK Ravinen ja Erik Herne. Tämä on myös Ravinille tärkeä osuus. Sitten Stura Tuuna. 44 sekuntia. Ikallisten nouseva voima. Mikko Sireen. Sireenkin on tänään paljon vartija, kuten Antti Harju asiantuntijamme totesi, niin Nouskilla on hieman tuollainen. Siinä pelataan tietynlaista peliä, eli kovat ovat tuolla lopussa ja Nouskin joukkuehan koki pienen takaiskun, kun Teemu Oksanen joutui itse asiassa vasta eilen sitten lopullisesti jäämään pois tuosta joukkueesta. Alun perin piti juosta 6. osuus, mutta nuo jalkavaivat ovat Teemua kiusanneet ja ensin pudotettiin osuutta 5. mutta sen jälkeen Oksanen sitten liputti itsensä kokonaan pois ja joukkueeseen nousi sitten tilalle viime vuoden Mikkeli, joka ratamestari oli Markus Taivainen. On. Ja siinä on Helsingin suunniste Topi Syrjäläinen. Nyt se ero on enää 1.31. On vahva alku. Kaikkein parhaiten on avannut Erik Herne, sitten Mikko Sireen ja Topi Syrjäläinen lähes samalla ajalla toisiksi nopeimpana. Opsaa nyt 1.37 ja kakkosena matkaan lähtenyt Pan Kristianstad ja Luke Hedberg. Hän ei ole nyt oikein pysynyt alkuvauhdissa mukana ja on tullut hieman ilmeisesti virhettäkin siinä. En niin tarkkaan pysty sitä sanomaan, koska
Eurooppaan. Kristianstadilla ei tuota GPS ole, mutta 1.48 on nyt tuo ero. Ja sitten tuollainen hajonta. Siinä rastilla 2 on 3 rastin hajonta. Sitten tultiin tähän väliaikarastille, missä Helsingin suunnistajat juuri kävi, ja sen jälkeen heti jatketaan taas hajonnoilla, eli ihan tiukkaa suunnistusta siinä ratamestari Tuomas Mattila on näille ensimmäisten osuuksien suunnistajille asettanut. Ja maininkin rastilla ollaan, ja nyt sinne tulee KV ja myös Timo Siltillä vähän yskähtelevä alku. Siinä perässä IKHP Husqvarna sekä Tampereen Pyrintö, ja Pyrinnöllä siis Severi Kymäläinen. Hyvin on Severi Kymäläinen aloittanut puolisen minuuttia Erik Hernettä, joka nopeimpana tässä vaiheessa hitaammin, mutta kuitenkin hyvässä vauhdissa Severi Kymäläinen. Sitten siinä IFK Göteborg, Kaleva Rastin 2 ja MS Parma. Siellä nyt viestiä Göteborgilla vie Gustav Runefors, joka taisi vielä viime vuonna juosta Farum Tiisfilden väreissä. Vaihtoi täksi kaudeksi Göteborg ja kantaa nyt sitten vastuuta tällä pitkällä yöosuudella. Olisi ehkä yhtä hyvin voinut olla myöskin siellä aamusarastaessa ankkurina. Uko Line nyt siellä 16, 3.15. Cornelius Richard Lefald vie siellä viestiä. Ja Haagaby siellä 17. Ehkä tällä osuudella sitten todennäköisesti alkaa vähän erottumaan nyt nämä ennakolta kovemmat joukkueet, eli näillä vähän isomman numeron tiimeillä, jotka sijoittivat kovimmat suunnistajat alkuosuuksille, niin todennäköisesti taso alkaa sitten tässä hieman heikkenemään ja voidaan nähdä putoamisia. Katsopas Erik Herneen valintaa tuolla. Mielenkiintoinen on myös tuuratuuna Joakim Svenskin valinta tuolla tummanvihreässä, että nyt Topi Syrjäläinen Helsingin suunnistajat tulee sieltä vähän parempia mantuja pitkin tuota soistuvaa ja edelleen kamppailee tuolla viidakossa Joakim Svensk, mutta kyllä tämä Ravineni aika paljon rastivälilinjasta oikealla oleva reitti ei voi olla hyvä, vaan kyllä nämä esimerkiksi Turun metsänkävijät Ikaalisten Nouseva Voima tällä hetkellä toteuttaa tätä rastiväliä sillä tapaa, kun se kuuluukin toteuttaa, ettei Topi Syrjäläinenkään Helsingin suunnistajan juoksija välttämättä optimilinjalla ole. Niin, tuosta E-hajonaltakin olisi pitänyt sitten aikalla kääntää tuohon aukolle. Siinä on tuollainen aukko ja sitten siellä on Kymenlaaksolasta kalliota tarjolla. Toki siellä on vihreää viivotusta eli vähän heikompaa maastopohjaa, mutta eipä tuo kivikkoinen maapohja ja soistuva sekä vihreä nyt yhtään sen kummosempaa ole. Ja nyt sieltä Erik Herne aikamoisen puoliympyrän tekee, kun tuolle Metsäautotielle palaa, ja tuossa on tuo valtava kiviryhmä, joka on kuvattu tuollaisella isolla mustalla möykyllä. Ja taustalla nähdään tuossa rastilla 4 Tampereen Pyrintö ja IFK Göteborg tekee siinä kyllä virheen. Taisi olla niin, että tuli ensin rastille D ja sitten sitä kautta tuonne omalle F-rastille, eli siinä nyt jonkunnäköinen ajanhukka taas tuli näille joukkueille, ja kun ne takaa jossa on, niin se ei tietysti ole hyvä asia. Ja vauhdikas oli Erik Herneen korjaus tuolta ylhäältä, kun katsotaan hännän pituutta, niin siinä tiellä laitettiin kyllä sitä pitkää puuta vähän sinne uunin perälle tässä vaiheessa ja haluttiin takaisin tuohon Sturatuunankin selkä, ja sinne pyrkii toki Topi Syrjäläinenkin. Nyt kun nämä hajonnat ovat tältä erää sitten saatu selätettyä ja ollaan tuossa 5. rastilla. Tässä nähdään just tämä yön vaikutus tuohon suunnistukseen, että helposti pikkusen lähtee kirjoittamaan tuo kompassisuunta ja sitten tulee vähän sellaista kulmikkaan näköistä viivaa. Aika monesti on tässä nähty sitä, että päivänvalossa se optimireittien näkeminen siellä maastossakin on paljon helpompaa. Että tottahan tuo aukko tuossa paistelee näiden hajontarastien EDF jälkeen päivänvalossa, mutta yöllä se on ihan eri asia. Taustalla nähdään Kalevan Rastikin pikkuhiljaa ilmestyy kuviin. Daniel Bolehovski siinä ihan pienen virheen teki omalle rastille, mutta ei ole vielä käynyt siis tuolla edellisellä väliaikarastilla, josta tässä meillä kuvaa. Ja sieltä poistuimme siinä vaiheessa, kun siellä olivat
käyneet. Haakapyy siellä 17 ja sen jälkeen suomalaisista Paimion Rasti siellä 24, 5.56 Joonas Järn. Lahden suunnistajat ja kokenut Juha Sorvisto siinä perässä. Siellä 25 ikaisten nousejan voimana Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkueet Konsta Vanhanen ja Valtteri Kankainen. Myös MS Parman kakkosjoukkue siellä 29 ja sitten ollaan täällä ylittämässä tätä isoa suoaluetta ja lähestytään näitä 7 sijarasteja, joissa nähtiin myöskin pikkuisen ongelmia tuossa toisella osuudella. IFK Göteborgin Topias Arola muun muassa leipaisi siihen pienen virheen tuolle heikolle piiloojalle. On hieman tämmöistä karkuuttamisen makua nähtävissä tässä, että Nydalen Farum Tiisvilde olisi pikkusen erkanemassa noista takaajista. Turun metsänkävijät hän oli siellä väliaikarastilla hyvinkin lähellä, mutta nyt on kyllä jo ero kasvanut aika reippaasti tässä viimeisen kilometrin aikana oikeastaan. No niin, täällä ollaan puolijoukkue teltalla 202 ja jos tiedot pitää paikkansa, niin täältä pitäisi löytyä jotain aika tuttuakin urheilullista naamaa ja sehän löytyy, hei! Klingan Ville, morjensta, morjensta. Terve Jussi. Team Klinga, mitäs se nyt kertooko nimi kaiken? No kyllä nimi kertoo kaiken, joo. Tää on meidän perhejoukkueesta lähtenyt liikenteeseen, että me ollaan 6. kertaa Jukolassa ja nyt toista kertaa meillä on Venla-joukkueet mukana. Nyt on 2 Venla-joukkuetta ja tässä on perhettä ja sukulaisia. Sitten on tullut mukaan hyviä ystäviä myöskin, että tämä on vähän laajentunut ja paisunut pikkuhiljaa, mutta ja kaikille, jotka haluaa tulla mukaan, niin kaikille on joukkuepaikka löydetty ja sitten tehdään vaan lisää joukkueita. Ja onko se näin, että joukkueeseen pääsee, kunhan on klinga, niin silloin heti löytyy, että pitääkö ryhtyä klingaksi päästäkseen suunnistamaan teidän porukoihin? No kaikki ei ole klingoja, mutta kaikki on sanotaan niin kuin sama porukka, sama yhteisöä, että onhan tässä tässä on veljeksiä, tässä on lapsia, tässä on vaimoja, tässä on tyttöystäviä, tässä on ystäviä. Tuossa on muun muassa mun veljenpoika, meidän aloittaja, tässä on vaimoon, siellä on poikaa, siellä on veljen tytärtä ja iso yhteisö. Okei, pakko kysyä, mitäs vaimo sanoo, että ollaanko Jukolan jälkeen aina vielä väleissä? Kyllä tähän asti ollaan oltu ja varmaan tämän jälkeenkin. Ja tällaisen koettelemuksen jälkeen varmaan entistä tiukempi suhde. Voi mennä kyllä. Okei, täällä se totuus kuuluu sitten. Mitäs urheilumies, niin eihän täällä varmaan pienin tavoittein olla, eli onko tää ihan niinku raakaa peliä tulosurheilua? No siis, totta kai, sitten suolahan on se, että päästään kilpailemaan maailman parhaita vastaan samassa kilpailussa ja kyllä sen verran tuommoista urheilusukua ollaan, että silloin kun lähdetään laitetaan lappu rintaan, niin silloin ollaan tosissaan ja viimein oltiin siinä parhaassa 3. ja katsotaan mihin tänä vuonna päästään. Just. No miten siellä kesken juoksun niin urheilutoimittajana, niin ehditkö kysyä jolta, että miltä nyt tuntuu? niitä kuuluisia koodeja kysytään siellä. No kyllä mä oon aika hiljaa siellä, mutta kyllä siellä aina välillä jengi moikkailee ja sellaista. Tuolla on hyvä fiilinki, se on yhteisöllinen tunnelma ja siellä niissä letkoissa, missä me mennään, niin kyllä siellä ehtii puhuakin kyllä. Vielä Villeä naurattaa. Katsotaan sitten jonkun tunnin kuluttua. Ja kyllähän siellä Team Klinga etenee hyvin. Aloitusosan jälkeen sijoitus on 874, eli nyt jos sinne ylimpään 3. pyritään, niin pikkuhiljaa sieltä pitäisi sitten yön edetessä sijoituksia nostaa ja Ville Klinga sitten osuudella 4. Samalla kun kärki lähestyy pikkuhiljaa sitten jo seuraavaa väliaikarastia ja on kyllä ilahduttavaa nähdä, että siinä Farum Tiisvilden nuori mies pitää edelleen hyvin pintansa Nydalen SK Lukas Liilandin kyydissä, niin Selton Jokumsen ei ole ollut moksiskaan. Ja tässä kohtaa tämä kaksikko on repinyt muihin eroa. Siinä on jo yli minuutti, kun GPS-häntää arvioidaan. Se on nyt 30 sekunnin mittainen ja
Seuraavaksi sieltä lähestyvät Turun metsänkävijät oman hajontansa kautta ja Stora Tuna. Siinä samassa letkassa myöhemmin sitten Helsingin suunnista Ikaisten Nouseva Voima. Ja näin ollaan Norppa-rastilla 4,9 kilometrissä ja katsotaan sitten miltä näyttää tuo tilanne, kun kärki tähän hetken kuluttua saadaan. Tilanne oli tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla kuvan kaltainen ja siitä Turun metsäkävijät on nyt pudonnut pois. Ja Nydalen siinä käy sitten Farum Tiisfield ja sinne lähtevät täysin päinvastaiseen suuntaan sitten suunnistajat toteuttamaan tuota seuraavaa rastiväliä. Ja melko pian toivottavasti saamme sitten seuraavat suunnistajat sinne. Tässä nähdään vähän tätä tulemista. Stora Tuna siinä. Helsingin suunnistajat on ihan vielä iskuetäisyydellä. Mutta kuitenkin varmaan parin minuutin päässä ihan terävästä tai Nydalenista. Siinä olisi hyvä, jos Helsingin suunnistajat Ikaisten Nouseva Voima pystyisi saavuttamaan Stora Tunan Turun metsänkävijät. Siitä saataisiin aika hyvä porukka. Sen jälkeen toki täällä edelleen, niin kuin nähdään kuvassa, niin hajontaa on tulossa, niin säilyykö nämä porukat yhdessä sitten. Mutta Lukas Liland vetää kyllä kovaa siellä kärjessä ja hankala häntä on tässä tavoittaa, jos ei virheitä tee. Ja kello käy tällä väliaikarastilla. Ja sitten Stora Tuna 1.19. Joakim Svensk. Ja kuinka pian saadaan Turun metsäkävijät siihen nyt tämän jälkeen vähän tuo tilanne aukeaa, kun suunta kääntyy erilaiseksi kuin näillä rasteilla leimaavilla edellisen osuuden suunnistajilla, niin metsä on vähän tyhjempi. Ja siinä on Samu Heiskan tyyliä. Näin 1.50, eli siinä on nyt puolisen minuuttia Stora Tunaa, eli kyllä lamppu siellä karkaa tuossa. Siinä on Topi Syrjäläinen. Sitten Helsingin suunnistajat Topi Syrjäläinen ja Ikaisten Nouseva Voima sekä vielä Pan Kristianstad. Hyvä tilanne viestin jännittävyyden kannalta 7 ensimmäistä 2 minuutin sisällä ja siinä kuitenkin useita ennakkosuosikkijoukkueita. Kyllä, tässä on ollut viimeiset vuodet vähän sellainen tilanne, että kilpailu on ikään kuin ratkennut jo turhan varhaisessa vaiheessa. Erot ovat muodostuneet todella isoiksi. Tänäänkin mennään vähän ennakoitua hitaammin ja maasto on raskas. Se on suunnistuksesti vaikea, mutta silti nuo aikaerot ovat vielä toistaiseksi varsin maltillisia, kun ollaan kuitenkin juostu tästä 82 kilometrin kokonaismatkasta jo kuitenkin lähemmäs 30 kilometriä. Siinä IFK Göteborg, MS Parma ja IKHP Husqvarna ja siihen sitten KV ja Timo Silt nyt pyrkii mukaan. Siinä on hyvä nelikko. Suomalaiset Talvinen Parman väreissä ja sitten Timo Silt KV-väreissä. Toki siis Timo Silt virolaissuunnistaja. Asunut kyllä pitkään Suomessa ja Tampereella. Ja on tätä nykyään myöskin SM-kisoihin osallistuessaan aina myöskin SM-mitalikelpoinen, kun tuo asuinpaikka on pysyvästi Suomessa. Sitten Pyritö ja Severi Kymäläinen 3.23 ja Kalevan Rasti 2. Maxim Roturier siinä 3.27. Tässä on Kalevan Rastin kannalta valitettavan usein tullut todettua yöllä, että 2 vetää hyvin ja 1 ei niin hyvin. Ja se on kyllä toistunut monena vuotena. Kalevan Rastin 2 on erinomaisia sijoituksia Jukolan viestistä tässä muutaman vuoden ajalla. Ja usein on ollut niin, että ykkösjoukkue on ollut yön jälkeen aika kaukana siellä kakkosjoukkueen perässä. Ja niin se on tilanne nytkin, että kyllä me Daniel Bolehovskia varmaan useampi minuutti vielä saadaan tähän väliaikapisteelle odottaa. Mutta kyllä Uko Ravinenkin nyt oli jäänyt tähän kohtaan. Eli Erik Herne
Tällä hetkellä rastilla käyneistä taitaa olla 3. hitain tämän alkuosan suhteen ja nähtiin niitä hänen omia kiemuroitaan siinä aikaisemmin. Oli kuitenkin hyvin lähellä Helsingin suunnista, jopa edellä siellä aikaisemmin. Eli ei ole sujunut nyt aivan toivotulla tavalla myöskään hänellä. Ja nyt lähestytään tuota kymppirastia ja pikkusen siellä Nydalenin ja Farum Tiisvilden tiet eroavat, ainakin tämän seurannan perusteella, mutta kiivaasti sieltä nuori tanskalainen nyt ajaa takaisin tuohon Lukas Lilandin perään. Taustalla suomalaiskolmikko nyt tähtäimessä on Stora Tuna Joakim Svenskin valo. Ja eihän se tarvitse kuin pienen varmistelun, niin on mahdollista saada sitten näköpiiriin. Toki suomalaisjoukkueella siinä nyt on hajonnat siten, että Sireen ja Syrjäläinen menevät kulkusuunnassa oikean puoleen, eli tässä vaiheessa niin sanotusti lyhyempi hajonta ja Heiskan pitää käydä tuolla kauemmalla kympillä. Se sitten tasoittuu tuolla seuraavalla rastilla tämä hajonta. Kyllä, siinä kuitenkin pakotetaan taas Heiskaa omaan työhön. Nähtiin tuolla vähän aikaisemminkin, että hän oli ainut, joka kävi eri hajonnalla kuin ryhmä ja hyvin hoiti oman rastinsa siinä, mutta taas pitäisi vähän niin kuin erkaantua tässä rastia lähestyttäessä. Millainen tilanne se on suunnistajalle, kun yhtäkkiä huomaa, että taas mennään yksin? Onko se stressaavaa? Onhan se, ja nyt tässä kuvissa kun nähdään, niin nyt olisi se paikka, missä Tumen pitäisi lähteä tonne vasemmalle, mutta aika pitkään Heiska roikottaa nyt tuossa mukana. Topi Syrjäläinen varmaan vetää ihan kovaa vauhtia siinä ja nyt mä sanoisin, että nyt Heiskalle on tulossa tässä virhe. Ja nyt on pahimmillaan se tilanne, että hän tekee samantyylinen samaistusvirheen. Tajuako nyt tuosta ojan muodosta, että ei voi olla tuonne oikea suunta? Kyllä, mutta korjaa liian myöhään. Nyt karkas kaverit kyllä. Kyllä, siinä mielessä korjaa liian myöhään, että ajautuu jo optimireitiltä sivuun. No, tämä on sitä ratamestarityön ideologiaa, että tällä hajautuksella ja hajannolla sillä pyritään ohjaamaan suunnistajat siihen omaan työhön ja nimenomaan se, että toteuttaa optimaalisesti oman välinsä, niin silloin se hajonta ei tuota aikaeroa, mutta tämän kaltaiset sinällään pienet virheet, mikä nyt tuossa Heiskalle tuli, niin se näkyy todennäköisesti rastilla 12 sitten aika tappiona ja siellä Albatrossin rasti on tuo 12 ja sinne me odotamme sitten tuokiopäästä myöskin kärkisuunnista ja tässä menee aika tarkalla karttaotteella Nydalens SK:n Lukas Liland, norjalainen maajoukkueen suunnistaja ja on erittäin meritoitunut. Hauska persona myöskin, hän pitää blogia ja oli hauska lukea hieman hänen ajatuksiaan siitä, että mitä aina tällaisia trendejä tulee suunnistukseen ja viittasi muun muassa viime vuonna Kuopiossa nimenomaan Beckman Joensuun kartat oli sellainen erikoinen asia. Ja niitä kovasti yritettiin treenata niillä ja mukautua siihen kartoitustyyliin. Lukas Lilandhan on monipuolinen suunnistaja. Taitaa niin maasto- kuin sprinttisuunnistukseen on valittu Norjan MM-joukkueeseen tuonne Italian sprintti MM juoksemaan henkilökohtaista matkaa. 27 vuotta ikää katsoo siinä taakse, että kyllä se nuori tanskalainen vielä kyydissä on. Sieltä kaiveltiin vähän keeliä taskusta ja lisäenergiaa ja huuhdellaan se sitten tuossa juomapisteellä pois ja matka jatkuu. 6,3 kilometriä on hetken kuluttua tästä 15 kilometrin osuudesta takana, eli ensimmäinen kolmannes vähän reilu sellainen on nyt selätetty. Ja sieltä tulee tuo kolmas valo, on juoksukamera. Ja siitä leima Albatrossin rastilta. Lepäämättä liitävät nämä kaksi miestä ja kuinka paljon sitä eroa taaksepäin tulee. Edellisellä pisteellä Stora Tuna Joakim Svensk oli 1.19. Turun metsänkävijät, Helsingin suunnistajat Ikaisten nouseva voima. Pan Kristianstad tuon 2 minuuttia. Ja kuten nähtiin, Samu Heiskalle se pieni virhe tuli, mitä se sitten tarkoittaa aikaerossa. Se selviää parin minuutin sisällä. Ja tässä nähdään nyt se
GPS:n kautta se tilanne. Ja nyt Heiskan pitäisi taas tässä pyrkiä kääntämään tuonne oikealle. Nyt oli siihen sisäkaaren sitten tarjolla. Toivotaan, että Samu sen huomaa. Ja kyllä sieltä hiipii Stura Tuuna numerolla 1. Nyt on Joakim Svenskillä taas hyvä vauhti tässä päällä. Aikaero alle minuutti. Hieman saavuttamaan ja yksinäistä työtä, mutta se ei ole mitenkään uusi tilanne hänelle. Ja se oli 40 sekuntia se ero taaksepäin Helsingin suunnistajiin sekä ikallisten nousevaa voimaa ja sieltä samaisen juomapisteen kautta kohta Syrjäläinen ja Sireen tulevat. Hännän mitta, no sitä ei tässä nyt näy, mutta se on arvatenkin se puolisen minuuttia. Ja sieltä tulee Topi Syrjäläinen. Hyvässä vauhdissa on edelleen, ettei siinä nyt juurikaan ole lisää eroa tullut, että aika sama on kyyti ja vaikuttaa siltä, että Sireenillä ehkä ihan hivenen on nyt seuraamisvaikeuksia, eli ikallisten nouseva voima juoksijalla. Topi Syrjäläinen tuosta pakenee pikkuhiljaa ja sen jälkeen sitten Mikko jatkaa yksin, jos näin käy, että Topin vauhti tuntuu liian kovalta. Ja ei sitä yltiöpäisesti sitä vauhtia pidä yrittää Tässä ylläpitää. on Gustav Runefors ihan hyvä tahti päällä hänellä. Kyllä IFK Göteborg nyt. Parma erinomaisesti jatkaa. Arto Talvinen vie nyt viestiä tässä ja siinä oli vielä KV:n Timo Sild myös mukana. Sild on saanut nyt tuon alun vaikeuksien jälkeen käännettyä jälleen kurssin oikeaan suuntaan. Siinä on hyvät seuralaiset hänellä ja onko tässä nyt sitten Samu Heiska? Kyllä, ja nyt pitäisi vain päästä siihen letkaan mukaan. Siinä on parikymmentä sekuntia ja siihen kiinni, mutta se on helpommin sanottu kuin tehty. Ja Gustav Runefors etenee tällä hetkellä osuuden kovinta vauhtia. On käyttänyt tähän ensimmäiseen 6,3 36,47 ja siinä lähes samoilla sekunnilla MS Parman Arto Talvinen. Sitten tulee Tampereen Pyritö ja Severi Kymäläinen. Tasan 3 minuuttia on ero. Kalevan Rasti 2 ja Roturi Jäärä. Ja onko nyt niin, että Bank Christian Stad puuttuu tässä vaiheessa tästä tilanteesta? Mielestäni en ole havainnut oranssipaitoja saapuneen tuolle rastille. Heillä ei siis ole GPS-laitetta, niin ei pystytä sieltä sitä Näin se tarkistamaan. on. Ei ole virallisessa tuloksessa Bank Christian Stadia, eli siellä on jotakin virhettä tullut. Ja sitten saadaan siitä numero 4 Uko Ravinen ja Erik Hernes siihen. Ja onko siinä nyt Bank Christian Stad? Kyllä, siinä on tullut nyt merkittävästi jääntiä. Taitaa olla liki pari minuuttia. Kyllä, Luke Hedbergillä nyt tässä kohtaa. Kärkikaksikko etenee täällä ja on rehevän näköistä. Siinä on Saniaista ja vähän tuollainen inhottavan näköinen paikka, missä mennään, mutta kovin siinä kyllä kammoittelee nyt mukana Farum Tiisvild ja Nils Elton Jokumsen. Nuorten MM-kisoissa viime vuonna keskimatkan 10. Uko Linné 4.35. On pystynyt parikymmentä sekuntia Cornelius Grissat Löfald tuota eroa nyt supistamaan. Ja sitten Stura Tuuna. Hetki nautittiin sitä tietä kuin me konsanaan. Mutta eipä siinä sitten kovin kauaa oltu ja tuota samaa kulmaa varmasti lähtee sitten leikkaamaan vähän aikaisemmin jo Joakim Svens. Mielestäni ei hyvä vaihtoehto tällaisella ei osuudella. ole hyvä tuossa kohtaa lähteä nyt leikkaamaan Joakim Svenskin, että olisi voinut vähän malttaa vielä tietä tuonne mutkaan, aivan kuten Nydalen ja Farum Tiisvilde tekivät. On muuten ankeen näköinen toi tuleminen tuonne rastille 14, että siellä ei ole tainnut ihan näillä haminoilla vielä kukaan tässä viestissä eikä edellisessäkään käydä. Että tuosta aika tarkkaa rastipistettä nyt lähdetään hakemaan tuolta
melko peitteisestä maastosta ja siinä joutuu vähän tappelemaan, että sinne ylipäätään edes pääsee, josta ihan suoralla linjalla menee. Siinä on 7 kiveä rastiympyryssä ja 1 kivikko. Mutta sieltä tuollaisen notkon päästä piti oikein katsoa, miten nuo käyrät menevät. Kello on kuitenkin jo sunnuntaipuolta aamuja kello 2, niin täytyy olla vähän tarkkana, miten käyrät menevät. Tässä varmaan vähän erilaisia linjoja nyt näillä juoksijoilla on mielessä, että miten toi rasti otetaan. Että tullaanko tuolta niinku aukkoja mentäisi pohjoiseen ja sieltä sitten suon kautta kiepauttaen rastille vaiko sitten täältä polkujen kautta ja kuitenkin toi tummanvihreä väistäen, eli vähän niin kuin oikealta tullut. Kyllä, katsotaan mitä tekee Timo Sild. Hän on aikanaan kunnostautunut aika isoillakin kierroilla ja kulmikkailla valinnoilla. Tämän päivän huippusuunnistajat eivät paljon tuollaisia polkukiertoja ja tiekiertoja tee, niin kuin nähtiin, ja aika ronskistikin oikastaa kulmia. Samalla kun saadaan seuraavia joukkueita sitten tänne 6,3 kilometriin, numero 18 on siinä Opsahl Orientering 6.46. Ulai Stensland Lillevold. Ja sitten seuraavaa letkaa. Siellä voisi olla odotuksessa nyt näitä kakkosjoukkueita ja siitä ensimmäisenä IL Tyrvingin kakkonen Anders Stiltnes. Sielläkin kokemusta riittää. 7.06 on ero kärkeä, sitten on Stora Tunan kakkonen. Söderten ja Nykvar, Philip Grahn vie viestiä. Stora Tunan kakkosella on Anton Forsberg ja Eksjö myöskin hyvin mukana. Sitten Tampereen Pyrinnön kakkosen Valtteri Kankainen. Hyvässä vauhdissa on myös Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkue ja Nydales kakkonen samaten siinä ihan Pyrinnön perässä. Ja vielä sieltä pitäisi sitten tulla mitä ilmeisemmin Nouskin kakkonen ja Parman kakkonen. Ensin siinä Parma ja sitten Nouski. Täällä on hyvää mittelyä nyt kakkosjoukkueiden kesken ja ollaan kuitenkin tuolla 25 parhaan joukossa. Se kertoo myöskin ehkä siitä, että varsinkin Suomessa niin kyllä huiput kasautuvat tiettyihin seuroihin ja sitten se tason laajuus on iso, mitä toki tarvitaankin näissä suurviesteissä menestymiseen. Ja nyt erilaisia lähestymisiä. Otappa näihin vähän kiinni. Joo, siinä just puhui tuosta aukon kautta tulemisesta ja Nydale Farum Tiisville tekee juuri näin ja vastaavasti tämä ryhmä, missä on Helsingin suunnistajat IFK Göteborg tulee sitten taas sieltä toista kautta, että Stora Tuna oli vähän tuommoisella välivalinnalla. Tuossa muuten IFK Göteborg ja MS Parma on ajanut tuon Helsingin suunnistajan noin 20 sekunnin etumatkan kiinni edelliseltä väliaikarastilta ja siinä on nyt aika hyvä ryhmä kasassa ja taisi se ikaalisten nouseva voima Mikko Sireenkin siinä olla. Chatissakin toivottiin skottilaisen jalkapalloilijoiden haastattelua. Täältä nyt löytyy skottijoukkueen viestinviejä, mutta ei ihan nyt Pat Nevin näytä kyllä tältä mieheltä tässä. So, you're not quite Pat Nevin. I'm not quite Pat Nevin, no. I'd like to, if only I was as good as Pat Nevin at football, but no, I'm not quite as good as Pat Nevin. So who are you? Doug Tully. So I'm a Scottish guy, and we're over here to run Eucla. 7 Scottish mates who we ran Eucla about 15 years ago together, and we've managed to get everybody back together and to celebrate Scotland being in the World Cup for the first time in 28 years. We're running as some famous Scottish footballers, so for tonight only I'm Pat Nevin, yeah. Yes, you are. And you are not doing very badly, I mean, you are running quite good. We're doing okay, yeah. I mean, we've all orienteered for many years, and we're maybe a bit slower than we once were, but I like to think we're still pretty good orienteers, so we can kind of, we're doing Scotland proud, I would hope, yeah, absolutely. And the rain doesn't put us off. We come from Scotland, so this is like the perfect weather. We'll take this any day of the week, yeah. You feel like at home. Exactly, feel exactly at home, yeah. So
Yeah, no, but really enjoying it. Yeah, really enjoying it. Yeah. That's good. Go and enjoy this, and go and enjoy your soccer team doing well as World Cup as well. Hopefully it'll be a victory. So, and yeah, we can celebrate maybe with a few beers, sauna, watch the football. Perfect night. Sounds like a good plan. Thank you very much. Thank you. Thank you. No niin, siinä oli skottivieraita ja tällä kertaa siellä oli vähän tämmöistä jalkapalloyhteyttä, niin nyt kun Skotlanti on mukana jälleen MM-kisoissa, niin nämä suunnistajat olivat sitten päättäneet tuon joukkueen nimetä, tai osuudet nimetä näiden pelaajien, entisten pelaajien nimien mukaan ja sitä kautta sitten kunnioittaa vähän. Ja tsempatakin tietysti joukkuetta ja nyt tuo sadesää se sopi heille, kun oli kotoisaa suunnistaa ja nyt sitten seurataan näitä MM-futiksen edesottamuksia myöskin Skotlannin osalta. Mukavaa nähdä, että joku nauttii myöskin tästä sadekelistä. Ja itse asiassa nyt kun katsotaan tuonne ulos, Antti, niin olisiko niin, että kun sunnuntain puolella ollaan jo vahvasti, niin nyt se sade sieltä pikkuhiljaa on väistymässä tämän Kotka-Jukolan yltä. Siltä vaikuttaa, että pikkuhiljaa alkaa keli kirkastua ja kyllähän se aamukin sieltä jossain vaiheessa väkisi tulee, että muuttuu hämäräsuunnistukseksi Jukolan viesti. Ei toki vielä, mutta tässä varmastikin osuuden loppuvaiheessa ja 4. osuuden. Sen verran tuossa pientä hämmennystä oli haastattelun aikana. Me saimme tänne selostamaan myöskin hieman evästä. Kiitos siitä. Jotta jaksetaan sitten vielä puristaa loppuun yhtä lailla kuin te siellä kotivastaanottimien ääressä tai missä ikinä tätä lähetystä seuraattekin ja mitä väylää pitkin sitten kukin sen tekee. Kun 8,2 kilometriä koittaa kärjen osalta aivan tuokion päästä. 3. osuudella ollaan ja kokonaismitta tällä osuudella siis lähes 15 kilometriä. Tässä taitaa olla nyt semmoinen homma, että aika usea tai moni lamppu lähestyy tässä. Kyllä. Rastia, eli onko kärki nyt kasassa? Kotka-rastille tullaan ja siinä on Nydalen, siinä on Faarun Tiisvilde, siinä on Stora Tuna ja siinä on Helsingin suunnistajat. Topi Syrjäläinen, 14 sekuntia enää kärkeen ja sitten seuraava ryhmä ja tämähän kilpailu saa aivan uutta virtaa. Se tiivistyy ja sinne sukeltaa nyt myöskin IFK Göteborg. 30 sekuntia kärjestä. MS Parma ja Arto Talvinen, IKHP Husqvarna. Nyt on 2 suomalaisjoukkuetta 7 parhaan joukossa ja sieltä pyritään sitten mukaan kaikin keinoin. KV Timo Sils siinä ja Samu Heiska Turun metsänkävijät ja Mikko Sirja Nikalisten nouseva voima. Nyt suomalaistrio. Kymmenen joukkuetta 55 sekunnin sisällä. Viestiä ollaan juostu 3 tuntia 18 minuuttia. Eipä olisi uskonut, että tässä on tilanne. Ja kuitenkin puhutaan aika vaativista, erityisesti taidollisesti vaativista osuuksista. Että tässä tämän viestiseuran kannalta erittäin mielenkiintoinen tilanne nyt, kun käytännössä nämä kaikki ennakkosuosikkijoukkueet Kalevan Rastia lukuun ottamatta on kasassa. Ja siinä nähtiin, kuinka vähän karttaa leviteltiin ja se tietää jotain. Ja kohta me ehkä pystymme teille myöskin kertomaan, mitä se tarkoittaa. Topi Syrjäläinen oli kyllä päättäväinen tuossa ja hän ei karttaa levitellyt. Lähti tuota tietä juoksemaan ja saa nyt peräänsä sitten numerolla 1 siinä Stora Tunan. Ja on siinä Lukas Liland ja Nydalen. Siinä on Faarun Tiisvilde. Ei tässä vaiheessa tapahdu ainakaan minkäänlaista eroa. Tuo tie kelpaa nyt tällä hetkellä jokaiselle näistä miehistä. Kyllä kisan vaativuudesta kertoo myöskin se, että tällä hetkellä toiseen vaihtoon on tullut 313 joukkuetta ja 53 minuuttia on tuosta vaihdosta kulunut aikaa, kun kärki siellä kävi ja nämä miehet saivat lähtöluvan tälle 3. osuudelle. Siinä vähän katsellaan, ei puhuta mitään, mutta vähän katsellaan, että mitä reittiä
lähdetään toteuttamaan. Eli nyt tässä on tämän osuuden pisin rastiväli sitten edessä samalla, kun seuraavat joukkueet lähestyvät tuota 8,2 kilometriä. Ja tuossa Tuomas Mattila on juoninut tuollaisen reitinvalintaväli, johon Antti pureutuu sitten, kun saadaan tässä ensin hieman tietoa, ketä siellä tulee. No, otetaan tuo väli tuohon käsittelyyn näin sopivasti. Ja otetaan se nopeasti. Tässä ensin, niin kuin näitte, niin miehet lähti tietä pitkin menemään. Että tässä on sitten vähän useampia eri vaihtoehtoja, että miten tätä loppurataa toteuttaa. Yksi olisi tästä ihan linjaa pitkin, mutta löytyy kyllä muitakin vaihtoehtoja, joita tähän piirtelen, että tästä voisi haarautua sitten tänne, käyttää täällä pitkän matkaa hyviä polkuja pitkin ja sieltä sitten alamäkeen rastille. Se, mitä tässä ei tehty, mutta mitä itse ennakkoon ajattelin, että voisi kans olla aika hyvä, niin täältä kielletyn alueen kulman kautta Saarijärven rantoja ja sitten vastaavasti taas tietä pitkin. Et tässä ehkä nämä, mitä tällä osuudella tullaan valitsemaan. Toi keskimmäinen linja, niin sen kulkukelpoisuutta en ole kyllä testannut, eikä ole tainnut testata kukaan muukaan. Et se voi olla aika hankalakin, että mieluummin ehkä vähän tuolta turvallisemmin vasemman kautta sitten. Nähtäväksi jää, mitä tämä ryhmä valitsee, ja minun veikkaus on, että he valitsevat kyllä kaikki sitten lopulta saman toteutuksen. Ainakaan tämän miehen numero 8, Nils Elton Jokumsenin, ei välttämättä kannata lähteä tekemään omaa vetoa. Hän on hienosti tässä kyllä pysytellyt mukana, ja tämä on Farum Tiisvilden lopputuloksen kannaltakin äärimmäisen tärkeä osuus ja se, että hän pysyisi mukana. Mutta kyllä siellä Topi Syrjäläisellä on nyt aika hyvä syöttö päällä. Sieltä Svensk kaivaa ilmeisesti myöskin vähän keeliä taskusta. Katsoo, että olisiko tässä lisäenergian paikka. Liilan mielestäni pysähtyy tuolla aikaisemmin ottamaan vähän hörppyä. Ja kyllä siitä lisäenergiaa nyt imetään ja sinne sujahtaa. Oikeaoppisesti se sujahtaa myös takaisin sinne taskuun. Hyvä syöttö on kyllä Syrjäläisellä päällä tällä hetkellä, niin kuin nähdään, että jonoksihan tämä porukka on mennyt ja siinä on kuitenkin ihan kovat joukkueet kasassa. Ja kun täältä rastilta lähdettiin viimeksi pitkää väliä analysoimaan, niin sinne olivat saapumassa Pyrintö, Severi Kymäläinen, Kalevarastin 2, Maxim Roturier sekä Pan-Christianstadin Luke Hedberg. Eli tästä ryhmästä ei sitten kyetty tuohon kärkiporukkaan nousemaan. Toki siellä edellisellä väliaikapisteellä sitä eroa oli silloinkin jo se 3 minuuttia. Toki Samu Heiskaan, Severi Kymäläis oli vain 25 sekuntia, mutta tässä nähdään nyt sitten koontina vähän tätä valintaa, että mitä miehet on lähtenyt toteuttamaan. Kärkiryhmä ihan täsmälleen samaa kuin ensimmäinen on sinne lähtenyt, niin muut seuraa. Sitten nähdään tässä ihan kohta oikeastaan, että mikä on se loppuvälin valinta. Tuolla taustalla nähdään Tampereen Pyrintö lähtee nyt toteuttamaan tuota rastivälisuunnassa oikealta menevää valintaa kielletyn alueen kulman kautta oletettavasti ja siitä eteenpäin sitten Saarijärven vierestä tonne poluille. Helsingin suunnistajat tosiaan tätä joukkoa tässä johtaa ja painaa siitä linjojen läpi ja hakee sitten tuolta varmastikin aikanaan noita polkuuria. Ja nyt se ero sitten tapahtuu. Itse asiassa tässä käy nyt niin, että Syrjäläinen taisi lähteä yksin tonne. Ei, kyllä sinne menee joku muukin. Sinne menee MS Parma ja nyt varmaan, onko siellä IFK Göteborg myöskin varmaan Nydalen ja onko Farum, ei tietenkään luovuta Nydalenista, kun ei ole luovuttanut koko osuuden aikana, mutta lähteekö he nyt sitten testaamaan tuon linjan kulkukelpoisuutta? Näin siltä vaikuttaisi. Tuo linjahan menee aika inhottavasti tuollaisen ojankin vieressä ja se on tuollainen kapea linja. Se, että jos siinä ei on... muuten lähde. Ei lähde. Ja näin mielenkiintoinen tilanne, reitinvainat eroavat ja jäädään odottamaan mitä tapahtuu ja siirrytään tässä vaiheessa jälleen Jussin matkaan mukaan. No niin, nyt olisi semmonen
konsepti kuin Esson baari hakusessa. Toki käsittääkseni Esson baareja ei enää Suomessa ole olemassakaan, mutta täällä on joku valoilmiö. Mennään katsomaan mikä... Täällä on Essun baari. Löydettiinkö perille? Mikä tilanne ja kukas olet? No hei vaan, mä oon Riina Korjamo-seuran Espoon suunnan puheenjohtaja ja löysit Essun baariin todellakin. Eli näyttää hyvältä, on diskovaloa ja tunnelmavaloa ja kaikkea ja siis kenelle nämä on nyt sitten? No nämä on seuralaisille tarkoitettuja eväitä. Seuralaiset on tuonut niitä ja on tarjolla täällä Jukola yössä muun muassa rastipipareita ja kahvia tarkoitettu seuralaisille. Espoon suunnistaja tulee tähän nyt rankka lenkki takana, niin mitä se olisi tarjolla? Essu-piparia löytyy sieltä. Jes, on muuten selkeästi hyvää ja löytyy kaikkea muuta. Eli täältä kun käy hakemassa antimet, niin jaksaa vaikka mitä. Kyllä. Sieltä tulee, katsotaan miten menee, niin hyvin toimii. Onko tämä kuinka monta vuotta ollut voimassa? No Essun baari on ollut jo useamman vuoden ajan voimassa ja näissä aina isoissa kisoissa, isoissa viesteissä sit pistetään baari pystyyn. Hyvä, kiitos. Tästä baarista me nautitaan ja tänne suunnistetaan vielä uudestaan. Essun baari on pienimuotoinen ilmiö. Ja nyt nähdään tuo reitinvalintaeroja aika kauas tuonne vasemmalle kulkusuunnassa. Ottaa sitten Helsingin suunnistajat. Hyödyntävät tuon ylemmän polun, eivät tuota ajouraa. Ehkä se on tarkoituksellinen. Ja nyt on Mikko Sirjänillä tuskan paikka, Tikallisten nouseva voima alkaa jäädä tuosta ryhmästä. Toisella puolella valinnalla on sitten jälleen hieman soveltamista. Jätetään tämä tähän myöskin vähän hautumaan ja mennäänpä tässä kohtaa kuulemaan vähän Radiorastin tunnelmia, eli vanhaa kunnon kuiskauksen henkeä. Käynnissä tällä hetkellä, missä on reitinvalintamahdollisuuksia. Senpä takia onkin hetkisen kuluttua kyllä äärimmäisen mielenkiintoinen kuulla, että miten tuolla Radiorastilla tilanne on kehittynyt. Ja mennään sinne Aaro Linnanloikson luo. Tervetuloa jälleen tänne metsään ja kyllä aika herkullisista asetelmista tälle kolmannen osuuden Radiorastille päästään kanssani. Täällä Janne Ovaska on jännittämässä ja tuolla näkyy muutama valo vähän kauempana, mutta ilmeisesti siellä on näitä hitaampia joukkueita sen verran leppoisissa tunnelmissa. Siellä karttaa tuijotetaan, mutta kohta tulee varmaan vähän sähinää tähän meidän rastille. Toivottavasti saadaan tänne sähinää, kun ainoa sähinä, mikä täällä on nyt kuulunut, on tuo Viitasen sammakko, mikä on tuolla suolla kurnuttanut aika komeasti tässä hetkisen aikaa. Ja se on kurnuttanut oikeastaan tämä koko meidän Jukolan ajan, eli muutamalla Radiorastilla on päästy sitä kurnutusta jo ihastelemaan ja kuuntelemaan. Ja kohta ihastellaan sitten, että mikä on järjestys, kun tuolta tämä kyseinen rastihan sijaitsee nyt tällaisella laakealla paikalla mäntymetsässä. Ja joko sieltä kuuluu ääntä? Nyt ei kuulu ääntä. Ei vielä taida kuulua yhtään mitään sieltä. Viitasammakkokin on mennyt hiljaiseksi. On. Viitasammakkokin jännittää meidän kanssa tässä rapakivikumppareen vieressä. Kyllä. Kotka-Jukolan oma luonto. Ei ilta, mutta yö on hiljentynyt. Kohta pitäisi tulla kärjen tälle. Sieltä on vauhdikkaasti tultu. Saataisiinko Topi Syrjäläinen mahdollisesti tähän meidän luontoiltaan mukaan Helsingin suunnistajista? Siellä oli vaan se 15 tsekkaa. Edelleen tuolla näkyy yksi valo, mutta se on se samainen valo, ja nyt kuunnellaan. Hieman kajastaa tuolla kauempana, mutta rutinaa kuuluu kauempaa tuolta. Vesisade se on siis tauonnut ja päättynytkin kenties. Eli nyt ollaan oltu jo reilu vartti ilman vesisadetta ja se on tietysti tähän Kotka-Jukolaan jo muutosta aiempaa. Nyt näkyy tuolla vasemmalla ensimmäiset valot.
Nyt tulee vasemmalta kyllä. Ensimmäiset valot tulee tuolta meistä katsottuna vasemmalta. On. Vauhti on kova. Ja sieltä tulee. Numero 24 ja se on Kyllä, Nydalen. Lukas Liiland. Tulee siihen itse varmasti rastille. Ja lisää on tulossa hänen perässään sitten porukkaa. Näin laitetaan siitä. Joakim Svensk. Ja sieltä saatiin kuulla Aaron ja Jannen terveisiä ja tämä kuva näyttää meille sen, että hieman nopeampi oli tuo Nydalenin toteutus, mutta kyllä hajosi tuo ryhmä sitten lopulta melko moneen osaan ja se mikä nyt on merkille pantavaa on se, että nyt on Ikallisten Nouseva Voima Mikko siinä kyllä tukalat paikat. Tuo iso vasen kierto tuolta Helsingin suunnistajien Topi Syräisen johdolla, se ei sitten lopulta ollut paljonkaan hitaampi, koska tuo loppuosa tuli nopeasti tuolta rinteestä ja vastaavasti tämän suoremman toteutuksen tekijät joutuivat tulemaan aika hankalan alueen yli. Timo Silkkin otti sieltä omaa valintaa, mutta niin vain tuollainen reilun 2 kilometrin rastiväli ja monella valinnalla käytännössä letka on jälleen kasassa pois luettuna Ikallisten Nouseva Voima sekä Turun Metsäkävijät. Joo, siinä Turun metsäkävijöiden Samu Heiskallakin vähän ankea paikka, kun siellä edellä menee iso ryhmä, missä on kovia joukkueita ja jää tuohon nyt vähän yksin ja sama tietysti koskee nouskin Mikko Sireeniä. Ja tästä on kuitenkin vielä se reilu 4 kilometriä maalia. Ne ovat tämän osuuden ne 4 raskaita kilometriä. Siitä lähdetään heti tuon suon päästä tuollaisen harvennusalueen yli ja vaikka käyräväli on vain 2,5 metriä, eli 2 korkeuskäyrän pystysuora korkeusero 2,5 metriä, niin tuossa on kuitenkin vähän tuollaista rinnettä kivuttavana nyt rastille 19, ja silloin jos alkaa jaloissa tuntumaan, niin ei se ainakaan sitä helpota. Ja sieltä Aaron kommenteista vahvistetaan kyllä se, että sade on nyt todellakin tauonnut ja toivoa sopii, että se pysyisi nyt tämän tapahtuman loppuun saakka poissa. Kyllä varmasti kilpailunjohtaja Ari Kukkonenkin tuossa viimeiset päivät tuota säätilaa seurasi ja erilaisten sääpalvelujen ennusteita vertailtiin ja ne vaihtelivat tunnin välein, milloin sade oli vellojen päällä, milloin se oli yöllä ja nyt se sitten se lopputulema oli, että kyllä tuo lauantai-päivä oli varsin sateinen. Hieman ennen sitä vellojen lähtöähän se sade alkoi ja siitä käytännössä tähän kello aamuyö 2 sitä vettä on tullut enempi vähempi. Mutta seuraava rasti, josta saamme sitten tuon väliaikatiedon, se on se Kölirasti. 11,2 kilometrissä ja tuon äskeisen kuvan ja selostuksen perusteella niin kyllä sieltä ryhmä tulee. Tässä nähdään tuo reitinvalintojen välinen ero. Aika kaukana ne toisistaan käy, mutta 18 sekuntia siinä Helsingin suunnista ja Nydalenin välinen ero Nydalenin eduksi. Ja oliko sitten niin, että sitä sähkölinjatoteutusta ei tainnut Sitä ei lopulta nyt kukaan tehnyt? kukaan lähtenyt sinne tonkimoon. Mutta tässä kohta tosiaan tämä isompi kärkiryhmä varmastikin tulee tähän väliaikarastille ja nähdään, että kuka siinä vie joukkoja. Se oli pieni ero Nydalenilla sinne taaksepäin siellä edellisellä rastilla, mutta oletan, että ryhmä on taas yhdessä. Ja sieltä tulevat valot tälle Kölirastille. Tänään nämä TV- ja väliaikarastit, ne on nimetty Junnu Vainion teemalla kappaleisiin sidottuja nimiä ja siinä Topi Syrjäläinen edellä, Joakim Svensk perässä, sitten Lukas Liiland, Gustav Runefors, Timo Sild, Nils Elton Jokumsen ja kyllä Arto Talvinenkin sieltä komeasti tulee mukana. Mutta tiedätkö mitä, Antti, samalla kun IKHP Husqvarna siinä käy, niin nyt on
Kölin jälkeiset ajat ja tässä on vedetty miehiä Kölin alta kyllä seuraavilla rasteilla ja voi olla, että tässä sitten tapahtuu jotakin. Tässä on näitä hajontarasteja, missä on tosiaan aiemmilla osuuksilla nähty virheitä ja se Helsingin suunnistajien Arttu Syrjäläisenkin virhe oli nimenomaan tässä seuraavilla hajonnoilla ja siinä kun on tultu isossa porukassa, niin jollekin käy aina se huono flaksi, että pitäisi sinne omalle lähteä ja siinä on just se paikka, missä pitäisi olla hyvä kontrolli omasta suunnistuksesta ja hajonnat toki jatkuu vielä, niin kuin nähtiin, niin seuraavillakin rasteilla. 8 joukkuetta käynyt ja seuraavaksi odotukseen sinne laitetaan suomalaisittain Turun metsänkävijöitä ikallisten nousevaa voimaa. Eivät pysyneet nyt Heiska eikä Mikko Sirén tässä kärkiryhmän kyydissä, vaan nyt tulee sitten eroa jo pitkälle toista minuuttia tuohon viimeiseen letkan häntään, joka on IKHP Husqvarna. Siinä on Heiska ja siinä on Sirén. Samu Heiskakin tuntee kyllä nämä kymenlaaksolaisten maastojen metkut, oli Kouvolan suunnistajissa valmentajana tuossa joitakin vuosia sitten. Ja toivotaan, että vielä löytyy nyt virtaa ja vaihdetta, vaikka tuosta kärkiporukasta on pudottu, niin tehdä hyvää suoritusta ja kyllä nämä rastit vielä tulevat karsimaan. Minä olen aivan varma, että tämä peli ei ole vielä pelattu tämän kolmannen osuuden suhteen. Helsingin suunnistajien Topi Syrjäläinen on saanut siinä pienen kaulan taaksepäin. Ehkä paremmalla toteutuksella tätä rastia lähestyttäessä. Rasti on myös Tuure Tuunalla ja Nydalenilla tämä ensimmäinen eli K-rasti. He kulkevat yhdessä tuossa parisenkymmentä sekuntia Topi Syrjäläisen takana ja IFK Göteborg ja MS Parma on menossa tuonne M-rastille. Tässä kaartaa kohta jo sinne päin ja Farum Tiisvilde myös ja KV Timo Sild ottaa vähän omaa linjaa tuolla takana, mutta tässä pikku ero nyt syntyi Helsingin suunnistajien hyväksi hyvin lyhyellä matkalla. Ja kuvaa tietysti sitä, että nämä huippusuunnistajat tekee sitä omaa suunnistusta ja jos näyttää siltä, että vastustaja menee vähän vinoon, niin silloin pystyy heti itse korjaamaan aktiivisesti ja nyt Topi Syrjäläinen kyllä aika vauhdikkaasti pakenee tuosta K-rastilta ja en ole ihan varma, näkeekö Stura Tuuna ja Nydalen häntä enää. Ei varmasti. Ei, ja siellä tulee vielä tuonne pieni jyrkkä kääntö. Olisivatko he olleet sellaisella uralla, joka olisi vienyt tuonne L-rastille, koska olivat tuon vihreän alueen toisella puolella ja hetkessä yli puoli minuuttia on ero ja nyt sitten Topi Syrjäläinen siitä pudottelee eteenpäin ja voi olla, että liittyy tuohon ryhmään, joka on menossa M-rastille. Sielläkin todennäköisesti jo ura kulkee, mutta se jää nähtäväksi. 10 joukkuetta on käynyt tässä 11,2 kilometrin kohdalla ja Tampereen Pyrittö sinne olisi seuraavaksi odotuksessa, mutta taitaa olla niin, että Uko Ravinen ehtii kuitenkin ensin. Vilkuinen hieman tuolta myöskin Antin näytöltä, miltä vaikuttaa. Kalevan rastin tilanne on se, että edellisellä väliaikarastilla Bolehovskin ero on 12 minuuttia 14 sekuntia, eli kyllä nyt se kolmaskin osuus on ollut vähän mollivoittoinen valitettavasti nuorelle tsekkisuunnistajalle. Mutta taustalta voi kuitenkin kertoa, että Bolehovski testailee siellä sitä linjavalintaa, mistä puhuttiin paljon siinä reitinvalinnassa, että se jää sitten nähtäväksi. Oliko se hyvä, mutta eroa kärkeen on Kalevan rastilla tullut tämänkin osuuden aikana jatkuvasti lisää, että kyllä siinä nyt taistellaan enää siitä, että saataisiin mahdollisimman siisti loppusia joukkueelle, että kärkitaistelu kyllä meni jo oikeastaan siinä toisella osuudella, että kärjessä on menty sen verran kova. Nyt hieman ihmetyttää, mitä siellä tapahtuu. Oliko se oranssi paita ja Paan Kristianstad ja tekee siinä ilmeisesti virheen tuohon rastille. Meni hyvin läheltä tuosta mielestäni ohi. Oliko siinä sitten tuo edellisen osuuden porukka, joka vähän hämäsi valoillaan ja pieni kunniakierros siihen taisi tulla.
vaan Kristianstadilla. 5.26. Ja nyt tuo pitkä väli on ollut kyllä valitettavan murheellinen sitten Severi Kymäläiselle Tampereen Pyrinnöllekin, koska vielä ei näy. Siinä käynyt UK Ravinen, Erik Herne, Kalevan Rasti, kakkonen Maxim Roturière. Ja Roturière oli Kymäläisen kaverina pitkän matkaa tällä osuudella, mutta ilmeisesti sitten eri reitit ottivat siihen pitkälle välille ja Kymäläiselle on kyllä käynyt kylmät nyt tässä. Kyllä se edellinen tieto. Ai, ja käykö nyt sitten Topi Syrjäläiselle kylmät? Nyt näyttää taas, äsken näytti erinomaiselta ja nyt ei näytä ihan niin hyvältä. Tuolta varmaan pystyy kyllä aika nopeasti Topi Syrjäläinen korjaamaan, mutta jonkunnäköinen ajautumisvirhe tässä rastivälillä on hänelle tapahtunut ja oli aika hienon näköinen tilannekin, kun oli siinä kaasuttamassa karkuun, mutta nyt on taas osat kyllä vaihtunut. Ehkä hänen onnekseen pikkusen on pieniä vaikeuksia ollut myös Stora Tunalla ja Nydalenilla, koska tällä hetkellä IFK Göteborg johtaa tätä viestiä. Kyllä. Tuo M-hajonnan ryhmä tuosta nyt on tällä hetkellä tulossa kaikkein sujuvammin, mutta sitten tietysti vaikuttaa se, että mihin tuosta käännetään seuraavaksi. Ja kyllä tuo M-hajonta taitaa aika otollisesti olla. Siellä Stora Tuna ja Nydalenhan on menossa tuonne samalle rastille kuin Topi Syrjäläinen Helsingin suunnistajat. Eli hekin on kyllä menettänyt tässä aikaa. Menettivät sitä jo tuolla edellisellä rastilla ja nyt sitten ottavat tuon L-rastin kautta. Ja Timo Sild puskee sieltä keskeltä suon yli sen enempiä kumartelematta ja kiertelemättä. Eli samalle rastille ollaan menossa ja tullaan kovin eri reittejä nyt, kun sieltä Syrjäläinen kiipeää toivottavasti tuon pienen terävän Kalliomäen taakse tuonne Jyrkänen rastille, niin tämä nelikko onkin sitten yhtäkkiä yhdessä, mutta ovat tuollaisen, no onko siinä kohta jo melkein minuutti tuohon M-hajonnan porukkaan, jossa IFK Göteborg, Farum Tiisvilde ja MS Parma nyt menevät. Näin se on nähtävä. Näin se on nähtävä ja sieltä KV:n GPS käy vähän tuossa sivussa, mutta kyllä Silkki sinne Jyrkänteen juurelle löytää. Näin on, että tilanteet vaihtelevat kyllä todella nopeasti. Juuri kun ehtii pieni toiveikkuus viritä ja jopa karkumatkalle mahdollisuus, niin seuraava rasti kaiken muuttaa voi. Ja 12,9 kilometriä täyttyy, eli ruvetaan pikkuhiljaa taipumaan tällä kolmannella pitkällä yöosuudella viimeisille 2 kilometrille. Kokonaismitta siis tuo 14,7-14,9 kilometriä. Siinä tulee Gustav Runefors, IFK Göteborg. Arto Talvinen, MS Parma ja sieltä Farum Tiisvilde, Nils Elton Jokumsen. Kyllä nostan olematonta karvahattua tälle nuorelle miehelle, ennakkoluuloton kaveri, joka tänä aamuna siirrettiin tälle kolmannelle osuudelle ja otti haasteen vastaan, lähti kärjessä matkaan ja on kammoitellut upeasti mukana. Vastassa on kuitenkin ollut häntä erittäin paljon nimekkäämpiä, kokeneempia Jukolan suunnistajia ja yön taitajia, mutta näin niitä sankaritarinoita kirjoitetaan myös uusien nimien toimesta. Huikeata työtä Farum Tiisvildeltä tähän asti ja täytyy nostaa hattua myös MS Parma Arto Talviselle, joka on kyllä rutinoitunut viestinviejä näissä suurviesteissä ja tekee jälleen kerran erinomaista työtä. Tässä Helsingin suunnistajien Topi Syrjäläinen leimaa. Kyllä siinä edelleen Topilla aktiivinen ote on ja Stora Tuna Joakim Svensk hyökkää perään sitten Nydalens ja Lukas Liilan ja KV ja Timo Sild. Sildin vaikea alku, se kääntyi onneksi sitten parempaan suuntaan ja tässä porukassa mukana myöskin vielä IKHP Husqvarna, toki se pitää muistaa. Kärkimiehen vauhdissa ollaan. Gustav Runefors vie tällä hetkellä IFK Göteborgin viestiä. 26-vuotias mies ja lääkäriopinnot taitavat olla aika loppusuoralla. On ollut myöskin Ruotsin maajoukkueessa ja tuolla Tiiumilassa 9. osuuden nopein keväällä.
vaihtoi Göteborg ja haki vähän sellaista uutta iskua uralleen ja on sitä ainakin näin suurviestien merkeissä nyt saamassa. Pieni isku ilmeisesti tuli tuonne lamppuun, joutui vähän säätämään tuota pääosaa. Mutta kyllä Arto Talvisen suoritus hakee myöskin tässä vaiheessa vertaista ja toivotaan, että se kestää nyt loppuun saakka. Eihän tässä enää tarvitsisi jaksaa kuin se reilu kilometri. Ei, ja sitten vielä viritellä vähän loppukirjaa ja sormi pystyssä vaihtoon. Se varmaan muotoutuu tavoitteeksi sit siinä vaiheessa, kun on enää nämä ihan viimeiset 100 metrit jäljellä, mutta hienosti on Talvinen kyllä tullut ja ei ole kuvia kumarrellut siellä Nydalen, SK, Stora Tuna ja Helsingin suunnistajat kuitenkin sen verran kaukana takana, että jos tällä kärkikolmikolla ei virheitä tule, niin heidän välillään tämän osuuden kuninkuus nyt sitten ratkaista. Tunnettu tosiasiahan on, että kun nämä 3 ensimmäistä osuutta Joo, kyllä kärkikolmikko. Joo, Jukolassa taputeltu, niin tämä kisa lähtee ikään kuin vähän uudestaan liikkeelle, kun siirrytään näille lyhyemmille, perinteisesti hieman keskimatkan tyyppisille radoille. Tänä vuonna 4. ja 5. osuus ovat mitaltaan 4. tuo 7,1 ja 5. osuus sitten 7,9. Oletusarvo on se, että hämärässä mennään ainakin tuohon 4. ja kun täältä selostamasta katsellaan, niin tämä on kyllä ihan täyttä yötä vielä tällä hetkellä. Mutta kyllähän se siitä sitten äkkiä alkaa valjeta. Aurinko siis nousee 3.44. Se tulee tapahtumaan tuossa 4. osuuden aikana ja tässä nyt kun jonkun verrankin ollaan aikataulua jäljessä, niin saattaa olla, että 5. osuus on sitten ihan täysin päivänvalossa juostava osuus. Tässä varmastikin semmoinen yli 15 minuuttia ollaan itse asiassa aikataulua jäljessä. Niin, katsotaanpa tuosta, tuo vaihto olisi pitänyt tapahtua 2.36, kyllä ei olla vielä siellä Ahorastilla ja siitä tulee nyt sukellus juoksukameralle ja pieni tuskainen huuto ja toivottavasti nyt ei sen pahemmin käynyt, siihen jäi tällä erää juoksukamera, mutta kärki on lähestymässä nyt tätä Kiitotien päässä olevaa yleisön rastia ja voi olla, että tähän aikaan yöstä yleisöä ei järin paljon ole paikalla, koska aika moni nyt on valmistautumassa omaan osuuteensa. Jos tuolla aamutunteina on juoksemassa ja kyllähän tämä viestinkulku myöskin ohjaa siihen, että tuohon niin sanottuun yhteislähtöön sitten tulee varmasti aika paljon joukkueita kasaantumaan. Tässä tuo 12,9 kilometrin tilanne vielä kertaalleen ja 3 kärki erossa ja sitten tuo 5 joukkueen nippuja jälleen minuutin verran rakoa. Ja siinä on kuitenkin Nouskilla ja metsänkävijöillä tuo ero on aivan siedettävä ja varsinkin Sirenillä tällä hetkellä ihan kohtuullisen hyvä vaihe taas menee. Joo, hyvin on Mikko Sirén kyllä taistellut, että jäi sitten yksin siinä pitkällä välillä, kun vähän alkoi konepelti niin sanotusti rakoilla, mutta on kuitenkin pystynyt, ei katkennut siihen, vaan on pystynyt pitämään sitten sen oman vauhin, mikä on ihan hyvää. Se on vähän hitaampaa ehkä kuin näillä nopeammilla, mutta virheetöntä työtä ja hyvää suunnistusta, oma vauhti päällä, niin kyllä Mikko Sirénille ihan kuitenkin kiitettävä arvosana tältä osuudelta voi antaa. Vaihtoi tuossa jokunen vuosi sitten ikaalisten nousevaan voimaan, on Angenemen ankkurin kasvattaja ja esiintynyt myöskin Suomen maajoukkueen paidassa, mutta siitä alkaa olla jo aikaa. Siinä tullaan nyt kärki tuohon rastille, Runefors pitkällä askella loikkii siinä ja tuo IFK Göteborgin värejä kohti tätä 3. vaihtoa kärkipaikalla ja seuran naisethan ottivat eilen iltapäivällä voiton tuossa Venlojen viestissä. Silloin Kaleva Rasti antoi hyvän vastuksen, mutta jäi vielä toistaiseksi kakkoseksi. Siinä tanskalaisnuori mies otti tuollaisen pienen, meinasi tulla sisäsuksi virhe tuohon rastipukille, mutta siinä saa olla tarkkana, ettei kramppaa, kun ollaan tässä vaiheessa osuutta. No niin, ja sitten haku päälle siinä numero 7. Anteeksi, yksihän se tietysti on Stora Tuna ja sieltä Timo Sild, KV numero 10 ja missä se on Syrjäläinen. Samoissa porukoissa
Olettaisin. Sieltä vasemmalta. Kyllä, leikkaa siihen Sildin eteen. Timo Sildilläkin ikä jo 38 vuotta. MM8 keskimatkalla vuonna 2018 ja on sieltä myöskin nuorten maailmanmestaruus irronnut. On tunnettu kova yösuunnistaja. Kyllä pikkusen haluaa nyt Joakim Svensk irrota tästä ryhmästä. Lyö vielä yhden lisävaihteen päälle ja hienosti pysyy mukana myöskin IKHP Husqvarna tässä. Simon Haaden on tuonut viestiä. Siinä tulee viesti kärki IFK Göteborg. Onko Arto Talvinen kuinka lähellä siinä takana? Pystyykö haastamaan vielä loppukiriin Gustav Runeforsi? IFK Göteborg voitti 2017 silloin Enossa ainokaisen kerran ja ei kuitenkaan kuulu tai ainakaan kuulunut näihin kovimpiin ennakkosuosikkeihin. Ja tästä eteenpäin nyt sitten pitäisi tietysti suorittaa kovalla tasolla. Siellä on Vekar Kittilsen tulossa, Udi Neek, Filip Ossiansson ja Ankana Quantamule. Ihan kelpo joukkue heilläkin, että ehkä se ihan se maailman tähti sieltä ankkuriosuudelta puuttuu. Quentin Mola on kyllä ihan hyvä, mutta kovempia äijiä sieltä takaa on starttaamassa. Jos kävisi niin, että Göteborg sattuisi johtamaan 6. osuudella, mutta tässä on tosiaan nämä lyhyet osuudet vielä jäljellä. Vekar Kittilsen, oliko Odin X? Odin X, kyllä. Ihan hyviä viestimiehiä kyllä, että oletan, että IFK Göteborg tulee kyllä säilymään näissä kärkikahinoissa näiden lyhyiden osuuksien ajan. Ja mielenkiintoista on nähdä nyt sitten, kun Svenskin veljeksistä matkaan lähtee seuraavaksi Jesper ja sitten loukkaantumista kärsinyt Emil, niin mitä tapahtuu. Mutta kärki, se on nyt 3. vaihdossa. Pitkät työosuudet, ne ovat Kotka-Jukolassa nyt takana päin ja kuinka lähellä on Arto Talvinen sieltä iskee ja tekee kyllä todella mahtavan suorituksen tänään. Tuo MS-Parman jälleen kärkisijoille ja tästä on hyvä Parma jatkaa. Viime vuonna 9. ja nyt 20 sekuntia kärjestä tässä vaihdossa. Ja siellä Niklas Ekström odottaa sitten pääsyä tälle 4. osuudelle. Käytännössä Runefors ja Talvinen ovat aika lailla yhtä matkaa taittaneet taivalta, eli ei siinä osuusajoissa ole kuin 20 sekuntia eroa Runeforsin hyväksi, eli käytännössä tuo mitä tuo vaihtoerokin sitten oli. Ja Farum Tiisvilde, kyllä se vain on hurja suoritus, ei siitä mihinkään pääse. Tanskalaisjoukkue nuori Nils Elton Jokumsen vaihtaa 3. 37 sekuntia kärjen takana. Ja siinä seuraavana vaihtoon tulee Stura Tuuna, joka on ihan pienen eron pystynyt repimään Helsingin suunnistajien Nydalessi. Voi olla, että Jesper Svensk siinä tulee nyt lähtemään aika kovaa seuraavalle osuudelle, kun hän saa kartan veljeltä Joakimilta. Ja Helsingin suunnistaja Rasmus Töyrylä starttaa siinä melko lähellä, mutta kuitenkin 20 sekunnin päässä. Niin, kyllä sitä eroa nyt tulee. Se tulee juurikin 23 sekuntia. Siinä Nydalen Helsingin suunnistajat ja KV nyt yhdessä ja näin. Näin on 7 joukkuetta vaihdossa. Gustav Runefors, IF Göteborg nu i tätet. Lång natten här i Jukola och du kom hit först. Hur känns det? Helt fantastiskt. Det var nog mitt bästa lopp i livet och då är det kul att göra det här på finsk mark. Varför kan du säga så att det är bästa loppet i ditt liv? Nej, men det känns som det har känts så lätt fysiskt att bara kunnat liksom trippa med de andra, fått alla kontroller jättefint och sen har jag känt så att vissa har hängt med ett tag, men efter några kilometer så har alla tappat av förr eller senare. Så det har varit en fantastisk dag, eller natt eller vad man ska kalla det. Nu
allt ser ut så bra, men vad tänker du om era chanserna i natt? Det är jättesvårt ute, så att jag tror att men det kan nog hända väldigt, väldigt mycket. Men alltså, vi har ju ett jättebra lag rakt igenom och jag tror att terrängen passar oss. Så, jag skulle väl ändå tro att vi ska vara med och leka om segern nu. Hoppas så, tack. Tack. Gustaf Runeforsin toteamus, uran paras juoksu, ja se oli hieno tehdä täällä Suomessa. Oli aivan fantastista ja tänään oli kyllä hyvä fyysinen päivä myöskin hänellä. Rastit löytyivät. Toki vielä paljon voi tapahtua tämän viestin edetessä, mutta heillä on hyvä joukkue, hyvät miehet jäljellä ja kyllä tässä taistellaan aivan voitosta loppuun saakka. Ja varmasti tuo naistenkin menestys siivittää miehiä ja kuten todettua, he olivat hieman seurasiirtomarkkinoille häviäjän roolissa edelliskauden jälkeen ja sikälikin varmasti on halu näyttää, että tällä miehistöllä pystytään myöskin kamppailemaan sitten edelleen suurviestien voittopaikoista. Samalla Kuikaisten Nouseva-Voima lähestyy vaihtoa 9. sijalla. Siinä on Mikko Sirenillä kovat taistelut tuohon loppuun ja nyt se aikaero menee kuitenkin sinne yli 4 minuutin. Eli lopussa on ollut fyysisesti tiukkaa ja tämä ei varmasti tämä lopun osuus ole kyllä kaikkein sopivin Mikko Sirenille. Mutta hyvä vääntö ehdottomasti ja siihen nyt päästään sitten Olli-Markus Taivaisen sieltä 9 ja Nouski on pelissä mukana, kun muistetaan, että siellä on lopussa ankkurina Eetu Savolainen. No niin, täällä on sitten suomalaisseurojen tämän pitkän yön sankari Arto Talvinen ja Topi Syrjäläinen. Arto, tuolta selostamostakin sanottiin, että nostettiin hattua sulle tästä suorituksesta. Oliko tämä sulle kuinka ikimuistoisin osuus Jukolan viestissä? No joo, totta kai tällainen on hieno paikka päästä juoksemaan ja oli vähän sellainen Tiiumilla Longanattin fiilis, kun oli IFK:n kanssa koko matka sama rata, niin oikeastaan piti vaan varmistella, että varmasti mennään oikealle rastille, mutta on se hienoa tulla kakkosena, vaikka oli vasta ensimmäinen loppukiri tappio tänä vuonna viestissä ja olisin toivonut se jonnekin muualle kuin Jukolaan, mutta hyvä se kakkonenkin on jatkaa kuitenkin tästä. Hampaakolo jäi. Joo, kyllä. Nyt on kakkosia tullut joskus historiassa aikaisemminkin Tiiumeesta Jukolasta, niin kyllä se pitäisi jossain vaiheessa päästä kirkastamaan siihen ykköseksi. No mitäs Topi Syrjäläinen sitä ajattelet? En tiedä kuinka paljon sä itse tiedät, mutta sä olit jossain vaiheessa myös ihan kärjessä. Nyt et ihan kärjessä vaihtoon päässyt, niin minkälaisen maun pitkä yö jätti? No ihan hyvä fiilis jäi lopulta, että ei mulla tullut kun tuossa lopussa hajonnoilla, niin jotenkin lähti suunta heittää oikealle ihan liikaa ja siinä hetki meni niin itteensä paikantaessa, mutta muuten oli kyllä tosi hyvä veto ja mä en taas oikeastaan hirveästi edes nähnyt porukkaa. Arton näin vasta ihan tuossa lopussa ekaa kerran ja Jokkea ja Liilandia näin, että muuten oli aika tuntui jopa yllättävän yksinäinen reissu. Mutta joo, hyvä fiilis jäi kyllä suorituksesta. Mutta sulla oli silti ihan varma olo, vaikka vähän yksinäinen olo olikin. No kyllä oli. Kyllä siinä kohtaa, kun just noi kovat kaverit sai näkyviä siinä, niin oli fiilis, että nyt ollaan varmaan viestin johdossa. Just näin. Nyt ei muuta, molemmilla hyvin viesti etenee, niin menkää jännää miten käy. Kiitos teille. Kiitos. Ja siinä Samu Heiska myöskin vaihtoo ja se ero oli lopulta 5 minuuttia 11 sekuntia, mutta tilanne on hyvä suomalaisittain. 5 joukkuetta 10 parhaan joukossa. Näin on jälleen saatu tänne Ylen studioon yksi yllätysvieras. Nimittäin Kotkan poika ilman siipiä. Näinkö se menee, Ilkka Ile-Vainio? No näinhän se menee. Kotkan poiki ilman siipiä, maailman myrskyt keinuttaa.
taakse jäivät nuoruuspäivät, takaisin ei niitä saa. Ja niin edelleen. Todella upea olla täällä, eli erittäin valoisella päällä ja otsalamput vähän sateisella säällä täällä päässä, mutta että hyvin toimia. Nyt mä näin ensimmäistä kertaa, kun on ollut täällä Jukolan viestissä, sain kutsun tänne näin, niin tämähän on upea elämys. Tänne kaikki. Siis tämähän on siis vaikka katsomaan. Mä en ole koskaan muuta kuin Intissä viimeksi suunnistanut jo siitä aikaa. Mutta tästä tuli jo semmoinen kärpäinen, että ainakin nyt tulee tänne kannustamaan. Ile, hei, oot sä ikinä eksynyt näihin Kotkan metsiin? No kyllä tossa ja sitten moneen paikkaan muutenkin ja varsinkin silloin kun meripäivän aikana ja silloin kun oli vähän kosteita toimintaakin, niin silloin eksyttiin milloin minnekin. Mutta että täällä on niin hienot puitteet ja niin, joka paikka ja sitä paitsi erittäin hyvä luonto ja hienot metsät ja hienot puistot ja kaikkea löytyy Kotkasta. No sinä olet... Ja merta tietysti. Ja merta myös, mutta sinä olet urheilumiehiä. Kova koripalloilija itsekin. No kyllä, ja Inka, sulle lähetettiin terveisiä. Mä tulin justiin nyt tää Autio Jallu, Kotkan poikiin. Täytti 60 vuotta ja lähdetään menemään terveisiä. Siellä oli KT-pelaajat oli ja meidän hyönäjoukkue, Rokin hyönä ja Hekon Hedelmän koripelaajat, missä Alango Ilkka ja Liinoa Tapsa ja kaikki tämmöisiä kulttuuriporukoita. Mutta kun mä kerroin, että mä lähden tänne, että kun sä, minä sä nyt lähet, mä sanoin, että me lähdetään Jukolan viestiä, että sä me juoksemaan. Mä sanoin, että mä Inka Helenius vähän kuulustelee ja mä näin täällä paikalla, mitä tää on täällä. Tää on ihan uskomaton. Nyt on tietysti vähän mutasta, että on vähän kuin Woodstock-meininki, mutta kaikki on kunnossa. Jokainen, joka täällä liikehtii, niin on erittäin sitten on niinku iloinen. Ja kello on nyt 3 suunnilleen aamuyöllä. Niin, ja sitten on hyvä fiilis, että tää tarttuu heti. Joo, Ile, sä oot sanottajamestari. Minkälaiset voimasanat sä antaisit niille venloille ja Jukolan viestin viejille, ketkä on täällä ollut näitä Kotkan metsiä nyt kesyttämässä? Venlat ja Jukolat, siinä on sankarit oikeat. Vaikka kosteassa metsässä ja kylmässä välillä rämmin, niin aina on olo ja sydän lämmin. Täällä kohtaan luonnon ja suunnistan oikean rastin ja ehkä sitten voittajana otan sitten himassa kultalastin. Kiitos. No vaikka nyt se meni näin ystävää, nyt oli vähän. Mä tiesin, että sulta lähtee lennosta ihan mitä vaan. Kyllä, niin löytyy. Mutta se, että tää on upea laji ja suosittelen, että tätä, ja mä oon TV:stä tätä aina katsonut, vaikka taivaaseen lähettää myös Pekka Oksalalle, kanssa hienolle entiselle suunnistusselostajalle terveiset ja hienoja, mutta nyt on kanssa hyvissä käsissä tää. Onko siellä, ja sitten siitä on tullut kanssa, että onko siellä teillä maastossa kukaan kuiskaamassa? No meillä on siellä Aaro Linnalaakso muun muassa kuiskailemassa tälläkin hetkellä. Joo, ja siitä se ei ole enää mikään sketsi, että se tulee hyvä. Se on hieno. Joo. Hyvä, hei. Kiitti Ile, että pääsit piipahtamaan tässä studiossa ja tosiaan suunnistuksen ilosanomaa on jälleen viety eteenpäin. Ehdottomasti. Tämä oli tosi elämys ja hei, nyt mä lähden hakemaan otsalampu jostain, lähden tuosta tuonne Skutsiin vähän juoksemaan. Kiitos. Ei muuta. Moi. Moi. No niin, Ile on helppo haastateltava, ei tarvitse kysyä montaa kysymystä, juttua riittää ja riimiä tulee. Kyllä siellä Vainion sanoitustaidot, ne jatkuvat sukupolvesta toiseen. Sen verran kyllä vinkkiä tuohon, että ihan pelkkä otsalampu ei riitä, kun katso tuosta vähän varustusta, niin ehkä sopivampaa housua vähän jalkinetta, koska sitä kuraa siellä on, mutta katsotaan, joskus nähdään sitten Ile myöskin rasteilla. Kilpailu se kulkee eteenpäin ja odottelemme vielä tähän 3. vaihtoon tietysti lisää joukkueita. Tässä kärkikymmenikön tilanne. Göteborgin johdolla mennään ja suomalaisittain hieno tilanne. Parma 2, KV siellä 5, Helsingin suunnistajat 7. Ikalisten nousee voima 9, Turun Metsäkävijät 10. Ja vielä 20 joukosta löytyy sitten suomalaisittain Tampereen Pyrittö siellä 13, Kalevan Rastin 2 siellä 14 ja Helsingin suunnistajien kakkosjoukkueen mahtuu vielä 20 joukkoon, on siellä 17. Ja pikkuisen sellaista ehkä valon kajetta alkaa myös täällä kilpailukeskuksessa näkyä, kun täältä selostamon ikkunasta katsellaan tuonne taivaanrantaan samalla kun lisää joukkueita saadaan vaihtoon. Siinä
viimeisimpinä MS Parman 2, Opsahl sekä Hagaby. Luodaanpa Antti sitten hieman silmäystä näihin 4. osuuden viestin viejiin, eli sinne tosiaan IFK Göteborgilta lähti Vegard Kittilsen, MS Parmalta Niklas Ekström, Farun Tiisvilde, Marius Ödum, Stora Tuna Jesper, Svensk KV, Alexander Kratov, Nydalens SK Howard Haga, Helsingin suunnistajat Rasmus Töyrylä ja vielä IKHP Husqvarna Johan Hertin. Minkälainen analyysi nyt siitä, kuka tällä osuudella tulee viemään tai heiluttamaan sitä kuuluisaa tahtipuintia? No mun mielestä tämä on erittäin mielenkiintoinen osuus, että tuossa nämä nimet, mitä mainitsit, niin ei ole maailman tähtiä, ei varmaankaan joukkueidensa ykköspyssyjä, mutta siinä on tosi hyviä yösuunnistajia muun muassa Stora Tuna Jesper Svensk on ollut näissä käytännössä kaikissa Jukolan viestin voittojoukkueissa Stora Tunalla. Ja sitten Helsingin suunnistajalla nuori juniori Rasmus Töyrylä. Odotan erittäin isolla mielenkiinnolla, miten Rasmus taklaa tänään tämän 4. osuuden. Hän on tässä kotoisin tuosta Pyhtäältä ihan läheltä ja käytännössä mennään niin kuin ihan täysin hänen kotimaastotyypissään, että on kyllä nämä ympäröivät maastot varmastikin kahlannut moneen kertaan harjoituksissaan ja sillä ei ole kyllä mitään yllättävää ainakaan hänelle luvassa. Järjestävän seuran tai toisen järjestävästä seurasta Kymin suunnistajien kasvat tiedustellut nyt muutaman vuoden Helsingin suunnistajia, on vielä juniori-ikäinen. Ja kun tuossa puhuit tästä kotimaastosta, maastotyypistä, niin on hyvä muistuttaa, että kun näitä Jukolan viestejä myönnetään eri paikakunnille järjestettäväksi, niin nämä maastothan menevät harjoittelukieltoon sitten aina sitä mukaan, joten tämäkin Kotkan maasto on ollut useamman vuoden jo harjoituskielossa, eli täällä ei ole ollut mahdollista suunnistaa, täällä ei ole järjestetty kuntosuunnistuksia eikä muita kilpailutapahtumia. Tuossa Kiitoradan eteläpäässähän viime syksynä suunnistettiin tuo Esi-Jukola, jossa joukkueet hakivat vähän tuntumaa tähän maastotyyppiin ja sen lähemmäksi ei juurikaan päässyt. Taisi olla niin, että tämä niin sanottu mallisuunnistus, eli viimeinen harjoitus, oli nyt juuri siinä maastossa sitten tarjolla tässä Jukolan alla. 4. osuus, se on sellainen, johon usein joukkueet asettavat ehkä sen niin sanotusti heikoimman lenkkinsä, mutta tänä päivänä, kun huippujoukkueet ovat aika laajasti miehitetty eri maiden maajoukkuesuunnistajilla, niin ei siellä enää mitään sellaista tyynynpurijaa ole kyllä mukana tällä tasolla. Ei missään nimessä, että kyllä tässä ihan vauhikkaita ja taitavia suunnistajia on nyt. Että tämä on mielenkiintoinen osuus siitäkin, että tämä taitaa olla nyt tämä Jukolan viesti viimeinen osuus, missä mennään ihan yösuunnistusta ja ajatellaan ehkä, että tämä päivänvalossa tämä maasto on kuitenkin melko paljon helpompaa, että jos jotain tapahtumia vielä on merkittävästi odotettavissa, niin tällä osuudella nyt sitten ne tapahtuu. Ja se viimeinen teema tälle osuudelle on kokemus vastaan nuoruus, ja sitä kokemusta edustaa tällä hetkellä tuolla kuvassa etumaisena menemä numero 10 Alexander Kratov. Ukrainalaissuunnistaja, ikää 41 vuotta, ja hän on tässä valitettavassa maailmantilanteessa kunnostautunut myöskin Ukrainaan tuen järjestämisellä eri muodoissa, milloin on kerätty kompasseja ja milloin on GPS-kelloja, ja itse asiassa tänäkin vuonna taisi kompassikeräys olla taas käynnissä, kuten viime vuonna Mikkelissäkin. Siinä sitten numero 5 IFK Göteborg, Vegard Kittilsen, norjalaissuunnistaja, 25-vuotias viestinviejä. Ja kun muun muassa Kasper Fosser siirtyi IFK Göteborgista Hemingiin, niin nyt tarvitaan niitä uusia vastuukantajia. Kittilsenhän juoksi viime vuonna Mikkelissä 3. osuutta silloin, ja tänään ankkurina Alakanta Mule oli viime vuonna osuudella numero 6. Ja siinä mennään vähän nyt tietä pitkin, mutta tämä on nyt sellainen osuus, jossa aika vähän sattuneesta syystä näytellään karttakuvaa vielä, koska tässä ikään kuin nyt alkaa sitten jälleen vähän uudenlaista hajautusideaa.
Eli kun kyseessä on nämä 2 viestin lyhintä osuutta, niin niillä monesti on myöskin jotain yhteistä. Näin voitaneen tässä kohtaa täältä selostamosta paljastaa sen enempää mitään isompia salaisuuden verhoja raottamatta. Mutta 2,7 saadaan nyt kärki ja numero 24 se on ja se tarkoittaa sitä, että kilpailujohtoon on siirtynyt nämä viinipunaiset värit. Nydalens SK, Håvard Haga, 33-vuotias, kokenut suunnistaja. Tässä nähdään, että nyt alkaa kyllä ihan selkeästi päivä valkenemaan tuolla maastossa, että alkaa nämä maaston muodot erottumaan. Pian otsalampua tarvitaan enimmäkseen vaan kartan luku. Toki synkkiä kuusikoita täällä varmasti vielä on, missä pimeätä on, mutta suunta on nyt se, että päivä valkenee koko ajan melko nopeastikin. Ja hyvä on ollut kyllä Håvard Hagan alku. Hän lähti 1.40 IFK Göteborg ja Vegard Kittilsenin perään ja nyt tilanne on kääntynyt niin, että Göteborg on tuon 6 sekuntia perässä, niin kuin nähtiin käytännössä aivan yhdessä. Sitten seuraavat suunnistajat ja se on Rasmus Töyrylä, Helsingin suunnistajat. Oleks Kraatto. Kyllä, ja siinä on nyt juuri kokemus ja nuoruus sitten samassa kuvassa. Eikä ole Stora Tuuna nyt ihan tässä mukana, eli Jesper Svensk, vaikka lähtikin se 25 sekuntia ennen Helsingin suunnistajien Rasmus Töyrylää, niin ei ole pystynyt pitämään sitä etumatkaa, ennemminkin on jäänyt taakse ja ero kasvaa. Eikä myöskään nyt MS Parmaa ja Niklas Ekströmiä, joka parhaimmat meritit on kerännyt hiihtosuunnistajana, hiihtosuunnistuksen maailmanmestari viime talvelta Japanista. Hän lähti vain 20 sekuntia Göteborgin perään ja siinä tulee kyllä numero 9 Ekström. Ja nythän tämä on tämän viestin kokonaisuuden kannalta kyllä tavallaan positiivinen asia, että Stora Tuuna on tässä vaiheessa korkeintaan 6. Siellähän on sitten myös Iko HP Husqvarna ja sitten tietysti Farum Tiisvilde, jotka olivat myös vielä tässä vähän tiiviimmässä nipussa ennen kuin tuli tuo parin minuutin rako ennen Ikalisten nousevaa voimaa. Ja siinä Stora Tuuna. Veikkaan, että pienen virheen kautta Jesper Svensk siinä tulee, kuin myös Farum Tiisvilde. Yhtä kaikki 7 ensimmäistä joukkuetta edelleen kuitenkin 27 sisällä, eli ihan tiukka on meillä tilanne. Ja onko meillä sitten odotettavissa Ikalisten nouseva voima ehkä seuraavana, mutta eroa oli kuitenkin vaihdossa jo jonkun verran. Kyllä se oli 4.18 se ero, kun Mikko Sireen vaihto. Ja tässä ollaan nyt hyvin tuolla kallioalueella, mutta siinä pitää nopeasti taas muuttaa tuo tien jälkeen vähän tuota hommaa enempi kompassipainotteiseksi. Tuossa tosiaan tuohon 4. rastille Stora Tuuna teki virheen. Se kerrottakoon, meni aika reippaasti vasemmalle siinä ja oli ehkä tuossa pikkusen Parman edellä jopa. Eli siitä syystä jäi nyt tuonne taustalle sitten. KV ja Helsingin suunnistajat ottaa pikkusen eri reittejä tässä linjan. KV on nyt linjan toisella ja Helsingin suunnistajat toisella puolella, mutta samaan suuntaan heillä kyllä matka. 7 joukkuetta nyt käynyt ja olisiko se jo Ikalisten nouseva voima ja Olli Markus Taivainen sieltä numero 14 kyllä. Miehen tavaramerkkinä ovat nämä lyhytlahkeiset housut. Väri on kuitenkin vaihtunut tässä. Edelliset on kuluneet puhki. Ihan ok aloitus. On todella hyvä aloitus häneltä. Tässä vaiheessa mahtuu tuohon osuuden top 4 aloittajiin tältä osin. Ja todella hyvää työtä tekee Taivainen ja tämä osuus varmaan hänelle nykykunnossa sopii. Vaihtoi siis viime kauden päätteeksi Navista Ikalisten nousevaa voimaa ja vielä kerran hakee sitä kenties suurviesti
menestysmahdollisuutta ja tänään sitä tarjotaan. Siinä rastiväli 6-7, onko niin, että huippumiehet eivät tuota tietä lähde kiertämään, vaikka siinä pystyisi käyttämään fysiikkaa ja tuo rastinotto olisi aika helppo tuolta ikään kuin seuraavan rastin lähtösuunnasta tuonne seiskalle? No se olisi kyllä aika mukava ja saa nähdä nyt miten tekee sitten Oleks Kratov ja Rasmus Töyrylä sitten, mutta nämä joukkueet nyt lähtee jotenkin kummallisesti kaartamaan kuitenkin tässä Nydalen ja IFK Göteborg, ettei toikaan nyt välttämättä ihan optimi ole. Olisiko siellä tuo tiheikköinen suo sitten näyttänyt sen verran pahalta, että siitä läpi ainakaan mennä, ja pieni lähtösuunta virhe, eli se, että pitää lähteä aggressiivisesti, nostaa tuo yksi käyrä, että pääsee linjalle, aivan kuten nyt tekee Töyrylä ja Kratov, ja leikkaavat siitä aikaerosta heti ehkä semmoisen 10 sekuntia ainakin pois tuolla kohtaa. Joo, ja ihan hyvä on, yllättävänkin hyvä vauhti, sanotaanko Oleks Kratovilla, joka ei nyt ole enää vähän aikaan panostanut, että tulee tässä kyllä aika vauhdikkaasti Rasmus Töyrylän kanssa lähestyy kärkeen. Jäädään seuraamaan, miten tämä tilanne kehittyy kohti rastia numero 7. Piipahdetaan jälleen täällä Ylen studiossa, missä on kaksi sitkeää kaveria, jotka ovat tänä yönä päässeet jo tuonne metsään ottamaan oikein kunnolla tunnelmaa maastoon. Nimittäin Olympiakomitean puheenjohtaja Petteri Kilpinen, olet näiden kisojen suojelija ja sitten Aleksi Niemi, meidän oma asiantuntija. Aloitetaan sinusta, Petteri. Tosiaan kisojen suojelija. Miksi näin? No varmaan sillä on aika paljon merkitystä, että olen Kymin suunnistajien kasvatti, eli tämä on vanhoja kotimaastoja. Tietysti mahtava kunnia, että saa olla Jukolan suojelija. Se on jotain aika ainutlaatuista. No joo, kotimaastoissa, niin miltäs ne kotimaastot nyt sitten yön pimeydessä maistui? Oliko niin, että 20 vuotta edellisestä Jukola-visiitistä? 30 vuotta. No suunnilleen. Joo, no oli kyllä ihan mahtava kokemus. Siis toi pimeä yö, se lamppujen valomeri, se kaikki, se on ihan mystistä. Mä välillä vaan niin ihailin sitä. Ja sitten mä ihailin niin paljon, että tuli mentyä vähän ohi rastistakin, että sain kyllä vietettyä aikaa paljon. Nautit koko sen edestä, mitä lähdit nyt tonne no, sitten? Kyllä mä mietin sitä, että siinä tuli 2 semmoista vähän isompaa pummia, että joutuisit vähän palaamaan taaksepäin. Ja sitten mä ajattelin, kun mä juoksentelin se, että on tää kyllä tosi kiva. Vettä sato kaatamalla ja pimeää ja ei löytynyt rastikaa, mutta silti mä mietin, että tämä on kyllä todella hieno. Tämä on täysin ainutlaatuista. Ja sinullakin siis perheporukka, millä läksit kyllä. Jukolan mukaan. Minkä sellainen oli koostumus? No joo, mulla on 5 poikaa mukana ja mun veli, eli veljekset Kilpinen joukkueella ollaan liikenteessä. Mikäs teidän tavoite nyt sitten tähän Kotkan-Jukolaan on? Meillä on todella kovat tavoitteet. Päästä maaliin. No niin, se kuulostaa ihan hyvältä. Ja tällä porukalla, jossa vain mun veli on aktiivisesti harrastanut suunnistusta, kukaan muu ei juurikaan, niin se on ihan hyvä tavoite. No sinä olet totta kai urheilumiehiä Olympiakomitean siellä johdossa kun olet, niin kuinka tärkeää tämä on ja kuinka hienoa se on taas nähdä, kun täällä ihmiset 1000-päisellä joukolla liikkuvat Suomen luonnossa? Onhan tämä siis Jukolahan on täysin ainutlaatuinen urheilutapahtuma. Tämähän on aivan huikea, kun tämä ja suunnistus muutenkin on sillä tavalla mielenkiintoinen laji, että tässä on yleensä niin kuin 2 tai 3 sukupolvea, joskus 4 samaan aikaan mukana tapahtumissa. Se on täysin poikkeuksellista. Ja sitä ajatellaan, että tämmöisessä vesisateessa täällä on niin kuin 20 000 ihmistä niin kuin jaksaa nauttia tästä. Niin tämä on ihan siis poikkeuksellinen. No Aleksi Niemi, sinä olet sinun aktiivivuosista ei ole kovin pitkä aika. Miltäs meno maistui tänään Jukolassa? No välillä se tuntuu, että aktiivivuosista on vähän liiankin pitkään, kun 2,5 vuotta sitten lopetin ja nykyään se lenkillä käyminen on vähän semmoista harrastelua muutaman kerran viikkoon, niin kyllä siellä nyt tänäänkin vaiheita oli, että välillä miettii, että miksi tätä tehdään, mutta sitten Petterin sanoin, että kyllä sitten tuli ihailtua myöskin sitä lamppumerta ja sitä tunnelmaa siellä metsässä, että on se niin ainutlaatuista ja hienoa, että upea juoksu tälläkin kertaa. Tiukka kärkikamppailu, Aleksi, nyt meneillään. Minkälaisia huomioita itse teit tuolla maastossa? Mikä on tänä yönä ollut haastavaa? No kyllä yöllä sanotaan, että suunnassa kulku, että aika laakeita piirteitä maastossa ja sitten yllättävän peitteistä, että ainakin yöllä niin kuin se kompassin käyttö oli todella tärkeää ja uskon, että kun valostuu tuossa aamu tulee, niin vauhti alkaa kasvaa kärkiurheilijoilla.
niin se sujuvuus myöskin sitten pienipiirteisillä alueilla korostuu entisestään. No Petteri, menitkö sinä kartalla vai kompassilla vai menitkö letkan mukana? No kyllä se on sellainen niin kuin yhdistelmä suuntaa ja sosiaalisia taitoja, mitä tarvitaan. Ja ne toivat sinut maaliin asti. Toivat maaliin ja sai hyvää seuraa. Sitä mä mietin vaan monen kertaan, en tiedä miten noin ammattilaisena, että kun mainostettiin, että nyt on niin kuin nopea maasto, niin ei se kyllä tuntunut siltä. Ei tuntunutkaan. Okei, mahtavissa tunnelmissa. Kiitos Petteri ja päästään sinut elpymään ja jännittämään, että miten muille perheenjäsenille tässä viestissä käy. Ja me Aleksi tosiaan jatketaan jännittämistä täällä studiossa, joten tästä jälleen puheet selostajille. Kyllä minäkin voin allekirjoittaa oman pienen tuntuman perusteella, että ei se niin nopeaa ollut, mutta ehkä se oma fyysinen kunto siihen vaikuttaa, että miten se nopeus sitten kullekin näyttäytyy, mutta hienoa oli nähdä Petteri Kilpinen, olympiakomitean puheenjohtajalla, tosiaan suunnistustaustaa on. Ja Petteri lausui jälleen viisaita sanoja myöskin tuolla Jukolan juhlassa ja kyllähän tämä seuratoiminnan taidon näytettä on eri tavoilla tämä Jukolan viesti niin sen järjestämisessä kuin toisaalta osallistumisessa. Jos ajatellaan vaikkapa seurajoukkueiden määrää, niin Helsingin suunnistajat on tähän Jukolan viestiin saanut koottua yhteensä 20 joukkuetta ja sehän tarkoittaa 140 seuran jäsentä näissä joukkueissa. Espoon suunnalla 12, Tampereen Pyrynä 11, MS Parmalla 10 joukkuetta. Joten kyllä seuratoiminnan voiman näytehän tämä on ja samoin tietysti tämä järjestäminen, johon se noin 1500 talkoolaista tarvitaan. Mutta sitten mennään jälleen kisassa eteenpäin 4,4 ja kaksikko jatkaa yhdessä, mutta sieltä tulevat jo seuraavat. Ja kyllä Alexander Kratov Rasmus Töyryllä enää 20 sekuntia johtavasta IFK Göteborgista ja siinä välissä Nydalens. Kutkuttava, jännittävä ja jaha, sitten siinä tapahtuu ero. Töyrylä kääntää jyrkästi tuosta vasemmalle ja vähän katselee tuota lähtöä. Olipa mielenkiintoinen tilanne. Täysin eri lähtösuunta tuosta rastilta. Joo, ja vähän ensimmäiset askeleet oli sinne samaan suuntaan kuin Alexander Kratovilla, mutta tässä ollaan Rasmus Töyryllä kyydissä, mutta sitten aika nopeasti tajusi, että ei. Kyllä hän lähtee tänne ja siinä aika tarkkaa kartanlukua hetken aikaa ja sitten taas vauhti päälle ja nyt hän suorittaa tätä seuraavaa rastiväliä tässä. Loivaan ylämäkeen painaa Rasmus Töyryllä siinä. Edelleen niin kuin näkyy, niin valoa kyllä tarvitaan, mutta kyllä ne maastonmuodot aika hyvin alkaa jo tässä erottua kuvissa. Siinä oltiin tuolla Vainion rastilla, sehän sopii hyvin tuohon tovi sitten nähtyy haastatteluun, missä kuultiin idältäkin laulunäytettä. Sitten seuraava. Onko se jälleen kaksikko ja onko se kelta sinistä, kelta mustaa, mitä väriä sieltä tullaan? Kyllä se näin on. Numerot 9 ja 1. MS Parma ja Stura Tuuna ovat nyt yhdessä. Mutta aikaero kärkeen on Stura Tuunalla. Se on kasvussa. Niin, se on itse asiassa tuo aika lailla. Se oli 2.15, nyt se on 1.48, mutta Parmalla käytännössä se aikaero on nyt entisellään tällä hetkellä. Mutta ei merkittävää muutosta. Ja nyt ollaan sitten Rasmus Töyrylän kyydissä tällä rastivälillä. Kyseessä on siis nuorten maajoukkueen suunnistaja tällä hetkellä. Ehkä se kovin lupaus nuorista suunnistajista. Toki siellä on muitakin, muun muassa Lynxin Florian Fritzén, joka on aikaisempinakin vuosina esiintynyt yleensä aina aloitusosuudella hyvin. Ja nuorethan katsastivat tai antoivat näyttöjä tämän vuoden MM-kisoihinsa viikko sitten Lapualla ja Rasmus Töyrylä tietysti aivan odotetulla tavalla lunasti kisalipun sitten heinäkuun alun Ruotsin MM-kisoihin Karlskronassa. Mitellään nuorten MM-mitaleista sitten tänä vuonna ja Rasmus Töyrylällä on tuo pronssi sieltä sitten puolustettavana ja mieshän mahtuu vielä ensi vuonnakin nuorten sarjaan
Ja on näissä kotimaisissa viestiliikoissa jo myöskin saanut hyvää kokemusta, miten juostaan tiukoissa paikoissa ja juostaan myöskin sekä tietysti itseään kokeneempien, mutta usein myöskin vielä parempien suunnistajien kanssa. Ja sehän on se, mikä vie eteenpäin ja kehittää. Sitten on Olli Markus Taivainen lähestymässä sieltä rastia. Ja hänen kanssaan siinä yhdessä Farum Tiisvilde. Siinä ovat herrat valinneet aika lailla yhtenevän kisa-asumallin ja sama tilanne siinä. Ei ollutkaan oma suunta Farum Tiisvilden juoksijalle ja vähän häkelty siinä, kun Olli Markus Taivainen lähti ihan eri suuntaan, mutta tajus kyllä sitten, samoin kuin Rasmus Töyrylä teki, että tämä suunta on nyt se oma. Marius Ödum on toki jäänyt tässä vaiheessa osuuden nopeimmille. Tässä on 4 ja 40. Osuuden nopein on ollut Howard Haga, mutta vain 12 sekuntia nopeampi kuin Rasmus Töyrylä sekä Alexander Kraatton. Ja siinä oltiin hetki Stora Tuunan Jesper Svenskin kyydissä ja sieltä tulee Niklas Ekström myöskin. Ja Vainiorasti jäi taakse ja Kölille ollaan tulossa. Ja nyt Kölikin alkaa sitten jo valjeta. Kyllä, siinä on tuo avokalli ja siinä on kiltisti jonossa menevät nämä suunnistajat ja siellä varmasti yhteistyötä tehdään. Kyllä siellä koodiakin huudeltiin. Ei ollut 165 kellään. Ei ollut, mutta 92 kävi ainakin itselle. Näin se oli. Tuokio päästä sitten 5,2 kilometriä. Onko kärkikaksikko edelleen yhdessä? Nydalens sieltä puskan keskeltä ja perässä IFK Göteborg. Ja se oli vain sitten 20 sekuntia se ero. Ja me toivoisimme näkevämme kohta sieltä numeron 3. Ja kyllä se on Helsingin suunnistajat, Rasmus Töyrylä. Ja sieltä numero 10, KV ja Alexander Kraatov. Ja jälleen lähdetään vähän eri suuntiin. Ei kyllä Kraatovi sitten kaartaa tuonne oman osuuden viestiviejien perään ja jättää nämä aikaisempien osuuksien suunnistajat sitten jatkamaan tuota kallion ylittävää polkuuraa. Se oli tasainen 800 metrin sektori se. Ja 1,2 kilometriä niin ollaankin jo Ahorastilla, mikä tarkoittaa sitä, että ollaan sillä Kiitotien päässä ja lähestytään jo sitä myöten sitten myöskin vaihtoa. Onko seuraava osuus sitten se Helsingin suunnistajien tietynlainen iskun paikka? Olli Ojanaho on siellä 5. osuudella samalla kun Stora Tuuna käy 1.14 ja perässä Parma 1.18, siellä 5 ja 6. Kyllä Olli Ojanaho on varmasti yksi nimekkäimmistä tai oikeastaan nimekkäin suunnistaja tuossa 5. osuudella, mutta totta kai Emil Svensk, vähän jalkavaivaa ollut. Mikä on miehen iskukyky? Entäs sitten vaikkapa Nydalenin Elias Jonsson, joka NT-nuissa saavutti loistavia viestimerittejä ja on myös Norjan maajoukkuesuunnistaja. Kyllä tässä niin kuin jatketaan aika kovalla kaliberilla kuitenkin osuudelta kohti loppua. Että ei siellä enää heikkoja lenkkejä kyllä nyt ole jatkossa sitten. Että se on kovien miesten taistelu. Sitä se on. Ja sitä se on ollut jo tähän saakka 4,5 tunnin ajan. Seuraatte siis suoraa lähetystä Kotka-Jukolasta. Jukolan viesti on käynnissä 4. osuudella, sen 5,2 kilometrin väliaikarasti, jossa on käynyt 6 ensimmäistä joukkuetta. Aikaerot ovat vielä pienet näiden kesken. Seuraavaksi odotukseni oli sitten nouseva voima Farum Tiisvilde, jotka olivat tuolla edellisellä väliaikapisteellä jäljessä 3.46. Taustalla tuonne toiselle väliaikarastille on myöskin saapunut Turun metsänkävijät Johan Eek Larsson, mutta ero sitten jo 7.06. Ja Kalevan rastin kakkosjoukkue on edelleen se
KR:n parempi joukkue. Oskari Silvennoinen on 9,5 minuuttia jäljessä ensimmäisellä väliaikapisteellä ja velipoika Santeri sitten 15.05. Eli vielä siinä on kiivettävää kyllä KR:n ykkösellä. Mitä luulet, onko siellä vielä taistelumielillä korkealla vai onko leuka painunut rintaan KR:n leirissä? No nyt kun tässä vähän silmäilee noita ensimmäisen väliajan aikoja, mitä juoksijat on siihen käyttäneet, niin Santeri Silvennoinen on toisiksi nopein. 17 sekuntia Howard Haagaa hitaampana, eli kyllä siinä ainakin yritystä on. Sitä en tiedä mihin sijoille Kalevan Rasti tässä pystyy nousemaan, mutta monesti on kontattu ja jollakin näillä sijoilla oltu ja silti siellä kymppisakissa sitten kuitenkin juuri ja juuri maalissa, että ehkä se siellä menee ne mahdollisuudet. Harun Tiisvilde nyt 7. 3.34 on Ödumin ero ja sieltä tulee sitten Oli-Markus Taivainen ja Ikaalisten nouseva voima 3.54. Ja näin lähestytään pikkuhiljaa sitten tämän 4. osuuden viimeisiä rastivälejä ja tässä mennään nyt IFK Göteborgin Vegard Sittinsenin kyydissä, 25-vuotias norjalainen ja sieltä löytyy merittilistaa nuorten EM-kisoista 6. sijaa ja tämän tyyppistä, mutta on profiloitunut aikallaan viestisuunnistajaksi IFK Göteborgissa. Ja nyt on jälleen sitten sellaista aluetta, että ei varsinaisesti tuosta isompaa uraa ja sen huomaa kyllä. Mustikavarpu on aika korkealla ja jälleen on tuo, onko se sitten vaakanäkyvyys, joka on paikoin aika heikkoa. Joo, ja tällaisessa on erittäin vaikea pysyä tarkassa suunnassa, kun joutuu väistelemään. Ja niin kuin nähdään, niin Kittelsenkin vähän hakee sitä juoksulinjaa ja suuntaa tässä ja joutuu vähän pysähtelemäänkin. Nyt tulee tähän kuviorajalle. Niin kuin näkyy tuossa vasemmalla selkeästi kasvillisuus vaihtuu ja siitä oletettavasti ottaa sitten tässä tukea suuntaansa ja aika hankala kulkusta maastoa näyttää olevan tässä. Tiedätkö Antti, itse juoksi muuten juuri tuosta samasta kohdasta ja se oli todella hankalaa minulle. Sieltä valo myöskin oikealta näkyy, oliko sitten saman osuuden suunnistajia, se jää arvoitukseksi, koska nyt ollaan jo täällä 6,4. Ja oliko tuo äskeinen mies sitten kärki vai onko sillä Nydales nyt siirtynyt tässä vaiheessa etupuolelle? Tässä ainakin on nyt Rasmus Töyrylä. Samaa vitelikköä taitaa kiivetä siinä eteenpäin kuin äsken Göteborgin suunnistaja. Siitä se on vain mentävä läpi. Ja kyllä Nydales on nyt jo tässä kiitotien päässä. Aho rastilla vilkaisee, että kuka siinä tulee takana. Ei tule saman osuuden mies. Ja näin. Ei varmaan kovin kaukana kuitenkaan ole takaa. Nydales on tässä vähän irti. Niin, kyllä Howard Haagalla nyt on hyvä rytmi päällä tuossa juoksussa ja tietää todennäköisesti sen, että vähintäänkin nyt tässä kakkosena olla ja kun ei pitkään seuralaisena ollutta IFK Göteborgia siinä näkynyt edessä eikä heti takana, niin voi olla, että oivaltaa myös olevansa kärjessä. Kyllä siellä Göteborgin mieskin vähän päätä pyörittää taaksepäin. Tämä on tämä suurviestin erikoispiirre varsinkin Jukolassa. Ihan Tiiumilassa tällaista ole, että siellä on näitä edellisten osuuden suunnistajia isoin joukoin edessä ja se vaikuttaa tuohon tekemiseen kyllä. Sieltä tulee Helsingin suunnistaja Rasmus Töyrylä mainiosti edelleen mukana, alle minuutti kärki. Aikaero kärkeen on hieman suurentunut sitten tuon edellisen väliaikapisteen, mutta sijoitus on hyvä ja ennen kaikkea siinä edessä on nyt IFK Göteborgin paita hyvin lähellä. Töyrylällä, kun lähestytään sitten jo viimeistä rastia ja vaihtoa hetken kuluttua näiden kärkisuunnistajien toimesta. Kove myös, Kratov 1.06. Kyllä veteraani tekee kovaa jälkeä tälläkin osuudella, vaikka hänelle ei missään nimessä tällainen fyysinen osuus ole enää mikään vahvuus. Siinä tulee
Stora Tuna. 1.34. Ja nyt on sitten Ekström hieman jäänyt. Toivottavasti sieltä kohta myöskin saadaan MS Parman mies kuviin tai ainakin tuonne väliaikaan nyt kun kuva siirtyy jo viimeiselle rastille. Sieltä crossiuria pitkin tullaan. ...33-vuotias Howard Haga on suoriutunut tästä 4. osuudesta kiitettävän hyvin ja tuo joukkueensa värit kärkipaikalla vaihtoon. Ja kyllä Nydalensikin miehistö se vain kovenee ja kovenee loppua kohti. Eli tosiaan Elias Jonsson nyt seuraavaksi lähdössä tuonne 5. osuudelle. Ja pääsee sinne kyllä nyt pienen etumatkan turvin. Vegard Kittilsen lähestyy nyt viimeistä rastia, mutta kärki on jo täällä loppuviitoituksella. Kotkan aamu täällä Kymin lentokentän ja Kotkan moottorikeskuksen maisemissa se alkaa valjeta, kun kärki 4. osuudelta on viimeisiä 10 metrien kimpussa. Ja näin on pelottava tilanne, kun norjalainen Nydalens, joka hakee sitä ensimmäistä voittoaan, on nyt siirtynyt johtopaikalle. Ja Elias Jonsson pääsee matkaan hetken kuluttua osuudelle, jolla pituutta on sitten tuo 8 kilometriä. Siinä juuri Jonsson kuvissa. Ja sellainen pienempi valo on nyt sitten enää otsalla, eli ei enää täyttä akkusettiä tuonne selkään laiteta, vaan tuollainen kevyempi, nykyisin hyvin tehokas otsavalo. Se riittää tälle 5. osuudelle. Joo, siinä ei tarvitse enää selkään laittaa lisäpainoa, että on melko kevyt siinä. Kaikilla käytännössä sama merkkinen lamppu siinä on. Ja selkeästi siinä ollaan kyllä aika tyytyväisiä tilanteeseen. Ja aivan syystä. Sanoisin, että tämä lopun veto, se oli aika tärkeä. Hän sai kuitenkin eroa 45 sekuntia ja Helsingin suunnistajiin tulee tuo minuuttieroa. Hyvissä asemissa on nyt Olli Ojanaho myöskin lähdössä tälle osuudelle. IFK Göteborgissa sitten vastaan asettuu Udin Ek, nuori 21-vuotias suunnistaja. Siinä ensin Kittilseen karttatelineeltä oikea numero 5 kartta ja oikea osuus siitä eteenpäin Udin Ekille ja näin lähtee Göteborgin 5. osuuden viesti vie kohti K-pistettä ja saa hetken kuluttua peräänsä sitten nälkäisen saalistajan Kuun Rasmus Töyrylä. Hyvän osuuden päätteeksi lähettää Olli Ojanahon tälle 5. osuudelle. Aivan kohta vaihtoon tulee Stora Tuna Jesper Svensk, joka itse asiassa tuolta lentokentän päädyn yleisörastilta on se 20 sekuntia antautunut kärkeen. Nyt eroa 1.56. Howard Haga, Nydalens SK är nu i ledningen i Jukkola-kavlen. Det är tack för dig. Alltså, hur känns det? Ja, det känns väldigt bra. Det är skickligt kul att få det utgångspunktet och genomföra så bra som jag klarte, så jag är bara väldigt förnöjd. Vad säger du om din prestation? Var det perfekt idag? Ja, jag har inte bommat något. Omtrent det är bara en liten sving på 10 sekunder kanske, så jag har löpt säkert, jämnt, tagit det lite extra med ro där jag syns det var krävande. Och det fungerade helt perfekt. Ni har nu Erik Langdal Breivik och Lukas Liland och alla de där killarna och stora satsningarna. Hur var det att komma hit och starta för Jukkola-kavlen, att veta att ni kan vinna? Det är ju lite extra spännande. Så jag kände det för start att jag var väldigt nervös. Men det var gott att känna, det är det jag jobbar för i hela vinter, så det är bara jättekul. Cool, tack och grattis. Tusen tack.
Howard Haga siinä sanoi, että oli totta kai tyytyväinen loistavaan lähtöpaikkaan osuudelle. Oli hieman hermostunut, koska tunnisti kuitenkin nämä tietyt ennakkosuosikin paineet tälle osuudelle lähdettäessä, mutta itse suoritus sujui tosi hienosti, että aivan joitakin 10 sekunnin virheitä ja kun tuli vaativaa, niin maltto hidastaa, mutta oli kyllä tosi tyytyväinen omaan juoksuunsa ja varmasti aika jännittävää hänellä lähteä tästä nyt sitten seuraamaan, miten seuraava osuuden juoksijat juoksivat. Ja siinä saatiin myöskin vaihtoon Stura Tuunan perässä hyvin kirinyt MS Parma ja Niklas Ekström. Hän supisti tuon eron vain 6 sekuntiin ja siinä katselee Farun Tiisvilden Ödum, että mitä se tilanne näyttää. Ja kyllähän se tilanne näyttää varsin hyvältä, nimittäin ero kärkeen se on vain 4 minuuttia. Se oli semmoinen kyllä torjuntavoitto tällä osuudella, kun miettii keitä vastaan Marius Ödum tässä juoksi. Ja on nyt sitten lähettämässä matkaan Felix Huntin. Ja tämä on sinällään mielenkiintoinen tilanne, että nyt 2 seuraavaa viestinviejää ovat nuorehkoja Uuden-Seelannin suunnistajia. Jos olen oikein ymmärtänyt, niin takavuosien kova suunnistaja ja myöskin juoksija Tanskasta Karsten Jörgensen vaikuttaa tuolla Uudessa-Seelannissa ja ilmeisesti vähän niin kuin hänen kauttaan näitä Uuden-Seelannin nuoria miehiä on mukana. Ja nyt on aikamoinen elämys ja kokemus varmaan, kun siitä Felix Hunt saa kartan kouraansa. Oli nuoren näköinen kaveri siinä, että aika hienossa paikassa pääsee lähtemään. Jukolan viestissä ennen kaikkea tämä on varmaan hänelle valtava elämys jo ylipäätään olla täällä ja tunnistaa nämä valtavat piirteet, mitkä Jukolaan on kehittynyt ja lähtenyt siitä sitten 5. osuudelle. Ja seuraavaksi haastattelussa toinen nuori mies. Rasmus Töyrylä, Howard Haga sanoi, että hän oli aika hermostunut lähtiessään omalle osuudelleen. Oliko sullakin vähän jännitystä pinnassa? No kyllä mua jännitti aika paljon ennen omaa osuutta, mutta sitten kun puomilta sai kartan, niin kyllä se sitten pystyi vetämään aika rennosti. Ei siellä alkuun ainakaan niin kovaa menty, että olisi tarvinnut ihan kaikki pistää peliin. Mistä se jännitys nyt kumpui? No kyllä meillä on kova tavoite joukkueella, niin kyllä vaatii kaikilta onnistumista. Ja nyt oli kyllähän se aina on etenkin kun on vaikea Jukola, niin kyllä se sitten jännittääkin, että tekeekö itse parhaan mahdollisen suorituksen. Niin sanoitko sä, että olit vähän niin kuin viimeinen mies ykköseen vai? No ehkä olin mutta nyt on oikein hyvä fiilis, että se meni näin hyvin. Näin se on. Oliko mitään vaikeuksia? No ei oikeastaan. Yhdessä kohtaa tuli vähän epävarmuutta, mutta kyllä sitten ei tullut se isompaa, että tarvii vaan vähän pysähellä ja varmistella enemmän, mutta ei tullut muuten mitään koukkuja. Heititkö Ollille mitään viestiä, kun lähetit hänet matkaan? Sanoin, että 1 tarkasti. Se on vaikea. Hyvä. Se oli varmasti hyvä vinkki. Näin toivotaan. Kiitos. Kiitos. Se on aika perushyvä vinkki se 1 tarkasti. Se sopii kyllä joka tason suunnistajalle niin kuntoille kuin sitten aivan huipulle, koska se, että homma lähtee hyvin käyntiin, niin sillä on iso merkitys. 1 se hermopummi tai muuten isompi virhe, niin kyllä siitä on sitten vaikea lähteä jatkamaan. Turun metsänkävijät nyt 9. 6.49. Johan Ek Larsson tuo viestin ja Akseli Virtanen lähtee. Ja kyllähän Akseli Virtasenkin pitäisi ainakin tämä maastotyyppi tuntea, ihan kuin mies olisi kuullut, kun siitä vähän niin kuin iski silmää ja antoi hymyt tänne päin. Kymin suunnistajien kasvatti, eikö niin? Niin, olisiko se hänen kotiinsa sitten se 10 kilometriä tästä, että ei kauhean kaukaa ole kotoisin ja pätee sama kuin Rasmus Töyrylä, että maastotyyppi on kyllä erittäin tuttu Akseli Virtaselle. Turun metsänkävijät on harmillisesti vähän jäänyt nyt tänne takajoukkoihin, että ihan menettänyt periaatteessa otteen ihan tuohon terävimpään kärkeen, vaikka heilläkin ihan hyvä loppu on. Tästä jatkaa sitten Akselin jälkeen Ruslan Glipov ja Uldi Supitis, niin kyllä kamppailu ehkä siitä ihan kärkisijoista on nyt heidän osaltaan mennyt. Huipputasolla kun suunnistetaan ja kamppaillaan siitä Jukolan viestin voitosta, niin se valmentaminen ei jää pelkästään siihen työhön, jota tehdään ennen viestiä, vaan
kovasti valmentamista tehdään vielä sen viestin aikana. Helsingin suunnistajatkin on käyttänyt vähän tästä etävalmennusta apuna, eli joku jossain laatii ja piirtää vähän karttaa ja yrittää ennakoida, mitä vielä tuleman pitää sen perusteella, mitä vaikka esimerkiksi on jo nähty. Joten Henrik Tala Helsingin suunnistajien valmentajana, kerro vähän tarkemmin vielä tästä teidän etävalmennuksesta. Joo, tämä viestin aikainen valmennus perustuu tietysti aika paljon siihen, että me laaditaan kilpailukarttaa siitä, mitä me nähdään näissä TV-lähetyksissä. Niistä palasista koostetaan sitä ja vähitellen se yön aikana sitten kehittyy. Ja sitten sinne kartalle me kerätään sitten havaintoja suunnistajilta tai sitten ihan GPS:stä siitä, että mitä maastossa on tapahtunut, minkälaisia tilanteita siellä on, minkälaisia ratoja on ollut, ja sitten yritetään siitä antaa sitten lähteville kilpailijoille jotain hyödyllistä tietoa siitä, mitä siellä osuudella voisi olla edessä. Mikä on ollut sellaista hyödyllistä tietoa, mitä te olette voineet suunnistajille antaa nyt täällä Kotka-Jukolassa? No kyllä me on pystytty päättelemään sitä, että missä kohdassa on hajontoja ja missä on sitten putkea. Ja se on tietysti urheilijalle kaikkein hyödyllisen tieto. Jonkun verran myös sitä, että mitkä alueet on osoittautunut erityisen vaikeaksi. Että näkee, että tuossa on jotain epämääräistä, koska tosi moni joukkue tekee siinä virheitä. Ja silloin pystyy ennakoimaan sitä, että seuraavalla osuudella että huomaa, että tämä on ollut hankala. Että siinä on jotain erityisen vaikeaa ja siihen kannattaa varautua. Nyt tässä yön aikana tähän mennessä, kun haastattelua tehdään, niin Helsingin suunnistajat ovat vähän nostaneet koko ajan, kohentaneet asemiaan, ovat siellä kärkikahinoissa ja mukana. Onko se osittain sen antia, mitä tietoa olette pystynyt välittämään? Sitä mä en osaa tässä vaiheessa ihan vielä sanoa, kun en ole urheilijan kanssa keskustellut siitä, että mitä tietoa on sit pystynyt hyödyntämään siellä maastossa, mutta jonkun verran me on sitä kerätty ja jonkun verran me on sitä urheilijalle annettu. Et ehkä pakko vähän sanoa, että tosiasiahan on se, että jos urheilijalle tuossa niin 10 minuuttinen lähtöä antaa jotain tietoja, niin siinä ei voi kauhean paljon sanoa, ja sen mitä sanoo, sen pitää olla tosi varmaa, ja sit pitää pystyä arvelemaan, että tästä just urheilijalle voisi olla hyötyä. Se on vähän semmoista, että yritetään jotain ja toivotaan, että siitä on hyötyä. Ja me on ainakin aikaisemmissa viesteissä, kyllä me esimerkiksi Tiiumilassa nyt tuossa toukokuun alussa, niin onnistuttiin kyllä mun mielestä muutamassa kohtaa antaa semmoista informaatiota, mistä urheilijalle todennäköisesti oli hyötyä. Ja voi olla, että me onnistu siinä jo tänäänkin. Hyvä, ei muuta kuin jännätään nyt, miten teille sitten lopulta käy. Näin, kiitos. Mielenkiintoista tietoa ja otetaan siihen kohta Antin kanssa vielä kiinni. Tässä Uko Linné 10. nyt vaihtoon. Albin Riedefeld tässä vaiheessa osuuden kolmanneksi nopein Hagan ja Töyrylän jälkeen. Riedefeld hän lopetti tuon aktiiviuransa viime vuonna tai tuon huippusatsaamisen ja on toki vielä sitten vahvasti mukana Linné viestijoukkueessa ja tämä on juuri sellainen osuus, joka sopii kyllä kuin nenäpäähän tällaisille miehille, koska eihän se kuntotaso sieltä mihinkään putoa vuodessa. Tässä tilanne vaihdossa ja tiivistä on edelleen ja suomalaisittain nyt Helsingin suunnistajat KV siinä sijoilla 3 ja 4. MS Parma 6. Ikaisten nousevama 8. Turun Metsänkävet 9. ja Nydalen SK:n johdolla mennään tällä hetkellä ja pian sitten ensimmäinen väliaikarasti kertoo sen todellisen tilanteen, mitä tuolla on tapahtunut ensimmäisten rastivälien aikana osuudella 5, jolla mittaa 8 kilometriä. Ja tuo 42 minuuttia laskettu ja katsotaan päästäänkö nyt sitten päivän valjettua näihin ratamestari Tuomas Mattilan arvioimiin aikoihin. Niin otetaan Antti vähän kiinni tuo Henrik Talan kommentti lähinnä siitä näkökulmasta, että olet ollut pitkään mukana myöskin valmennuksessa niin maajoukkuetasolla kuin myös seuravalmennuksessa. Mikä on ehkä eniten muuttunut sinä aikana, kun olet valmentusurasi tehnyt ajatellen vaikka tätä valmistautumista näihin suurviesteihin? No Henkka kuvasi sen, mikä on ehkä nyt niin kuin varmasti paljonkin erilaista kuin 10 vuotta sitten, että pystytään näiden GPS-karttojen ja näiden avulla niin muodostamaan vähän semmoista niin kuin reaaliaikaista karttaa ja fiksusti kun hommaa hoidetaan, niin totta kai kerätään infoa myös edeltävien osuuksien juoksijoilta ja saadaan vähän hahmoteltua jopa niitä eniten kuljettuja paikkoja tässä maastossa ja mahdollisesti kerrottua urheilijoille, että täällä ja tässä kohtaa menee hyvin vahva ura tällä hetkellä sitten, kun sä lähdet sinne juoksemaan. Et sitähän se ehkä on parhaimmillaan. Ja tietysti nämä vaikeat alueet, mitä Henkka mainitsi, niin nekin kyllä varmasti osaltaan saadaan selville, mutta perusasia ei ole oikeastaan muuttunut mihinkään. Et seurat
tietyn määrän sitä käytännön harjoittelua. Esimerkiksi Jukolan viestiin pitävät harjoitusleirejä ja vanhalle kartalle hahmottelevat ratoja. Ja pitkältihän se on siitä kiinni, että miehistö on hyvin harjoitellutta ja on simuloitu harjoituksissa sitten viestitilanteita ja juossut paljon kovissa paikoissa viestejä ja sitä kautta se sitten rakentuu. Tämmöinen Jukola-viestikin, mikä tänään on käsillä, niin tämä vaatii jo aika paljon ihan sitä perus aerobista kestävyyttä näillä pitkillä yöosuuksilla, että oikeasti jaksaa ja lihaskunto riittää sinne loppuun asti. Ja sitä kautta varmaan jaksaa myös hyvin suunnistaa, jos jalka toimii niin sanotusti. Että sanoisin, että kuitenkin ihan niiden perusasioiden äärillä enimmäkseen liikutaan edelleen. Katsopas tätä kyytiä. Numero 1, osuus 5. Stora Tuuna, Emil Svensk. Oli pitkään epävarmaa, onko tämä mies edes joukkueessa. Ja meidän ymmärryksemme mukaan siellä on jonkunlainen pieni jalkaoperaatio ollut toukokuun loppupuolella. Tuossa oli sellainen isku päällä, että heijaa, nyt oli nopeata ja kovaa menoa kyllä. Ja ei tuossa ainakaan ollut merkkiäkään siitä, että mitään vaivaa olisi tällä hetkellä enää jäljellä. Kyllä siinä oli vauhti päällä, mutta kyllä vauhti on päällä näillä kaikilla joukkueilla tässä, että Emil Svensk ei ole kuitenkaan kärkeä tavoittanut. Onko ollenkaan? Olli Ojanaholla pyyhkii siellä ihan hyvin. Nydalenin Elias Jonssonkin tekee hyvää suoritusta ja IFK Göteborg roikkuu siinä kannoilla. Eli asetelmat on oikeastaan hyvin pitkälti samantyyppistä kuin mitä ne oli tälle osuudelle lähdettäessä. Emil Svensk on siinä, kyllähän niin kuin ikään kuin taka-ajoasemassa on, että kyllä sitä vauhtia sopii pitääkin, ettei se ero lähde siitä kasvamaan. Ja lähtee ylittämään tuota vihreätä aluetta, kun muut tähän mennessä ovat tehneet aika selvänkin ässäkierron. Tuossa analyysisi aikana nähtiin se, että tuonne kakkosrastille, tai oikeastaan tuon ykkösrastin hajonnalla Olli Ojanaho pääsi jo Nydalenin kyytiin mukaan, mutta sitten Ollilla oli tuo A-hajonta ja Nydalelle B-hajonta ja siinä tuli Ojanaholle käytännössä pieni virhe, kun hän ensin ajautui tuohon toiselle hajonnalle. Korjasi siitä kyllä nopeasti, mutta siitä tuo ero sitten jälleen selittyy. No niin, 2,7 kilometriä. Nyt ollaan sitten siinä yleisessä saunassa, eli Sauna-niminen rasti on tässä kohtaa meillä tarjolla. Ja kyllähän siinä aikamoista löylyä äsken heitettiin, kyllä kun tuota Svenskikin menoa seurattiin. Ei voi kuin ihailla, kun siinä sitten vielä suunnistetaan tuossa vauhdissa. Emil Svensk on tottunut ratkomaan näitä suurviestejä, mutta tänään hän on tällä lyhyellä osa takaa jo asemassa. 23 sekuntia on Nydalenin ja Helsingin suunnistajan välinen ero ja sieltä tulee sitten IFK Göteborg 30 sekuntia. Ja Stora Tuuna tulee sitten hetken kuluttua, riippuen vähän miten tuo toteutus sitten onnistui tuon vihreän alueen ylityksessä. Vaihdossa eroa oli 1,56 johtavaan Nydaleniin. Minuutti täyttyy. Tämä suunnistaja on edellistä osuutta. Ja uskoisin, että sieltä vielä jonkunlainen valokin saadaan ensin silmiin. Nyt sieltä tulee, näkyä. Kyllä. Tulee sieltä hieman omasta suunnastaan vasemmalta. Kyllä se kuitenkin edelleen on se 1,5 minuuttia ja väittäisin, että se hänen reitinvalintansa ei välttämättä ollut kyllä kaikkein parhain tuolle edeltävälle rastille. Se voi olla, että siinä pieni tappio tuli sillä suoralla reitillä. Että kyllä se aika houkutteleva oli mun mielestä se takakierto sieltä hyväkulkuisia polkuja pitkin. Entäs sitten MS Parma ja KV? KV tulee sieltä. Tim Robertson, meritoitunut sprinttisuunnistaja, arvokisamitalisti.
Nämä eivät myöskään mitään nuoria poikia enää ole, nämä KV-miehetkään siellä 2 alle 30. Ja kuten todettu, Oleksani Kraatto menee sillä osuudella yli 40 mies. Sitten MS Parma, Jonas Hupacek, tsekki suunnistaja. Ei hänkään ihan äsken ole juniorisarjoista aikuisiin siirtynyt, Ei. eli kokenutta porukkaa täällä liikuskelee. Siinä katsoin, että NTNU:hin värit olivat, mutta se taitaa olla niin, että NTNUI on niin kaukana takana. Se voi olla, että tässä kohta saadaan kärki niin sanotusti kasaan ja siinä Stura Tuuna edelleen joutuu metsästämään siellä taustalla. Emil Svenskillä ei ole kuin yksi tehtävä, ajaa kärkeä kiinni. Tuossa Emil Svensk on nyt tulossa sellaiseen paikkaan, mistä ratamestari taisi varoitella. Oliko se toissapäivänä? Ei, toissapäivänä se oli, että tähän rinteeseen niin ei tekisi kyllä mieli mennä, että se on aika kolukkoinen. Ja sinnehän se Emil menee. Kyllä. Ja oliko sillä tietoa tuosta Svenskin jalkaoperaatiosta sen enempää? Ei nyt tarkkaa tietoa siitä, että mistä paikasta se pieni operaatio oli tehty, mutta ilmeisesti joku pieni ylimääräinen luunpala tai irrallaan oleva luunpala piti operoida pois hankaamasta. Ehkä tuolta alaraajasta jostakin. Mutta kovin pitkää taukoa hän ei kyllä pitänyt, että se taisi olla 5 päivää täyslepoa, oliko operaatio 25. päivä 5. ja 30. päivä hän oli taas pyörän selässä ja ensimmäinen juoksulenkki tämän operaation jälkeen oli sitten 9. päivä 6. ja siitä hän ei tosiasiassa montaa päivää ole. Ja sitä ennen edellinen juoksu oli sitten Tiiumilassa, siitä on jo 1,5 kuukautta. Eli aika rikkonaista on ollut Emil Svenskin kevät siltä osin. Ja nyt saadaan sieltä sitten seuraavaksi numero 14. Ikaalisten nouseva voima ja Joona Huila. Ja kyllä tässä kohtaa tietysti vähän harmillista on tosiaan se, että Teemu Oksasella tuo jalkavaiva on sellainen, että hän ei sitten lopulta pystynyt starttaamaan tähän Jukolan viestiin, koska Nouskin tilanne on tällä hetkellä erittäin hyvä. Toki siellä on heittää sitten tuolle 6. osuudelle juoksuvoimainen Tuomas Kotro. Stura Tuuna tuli tuosta kivikkoista rinteestä alas ja sitten tuota suota, jota me seurasimme naisten ankkuriosuudella silloin muistaakseni Victoria Hestad Björnstadin juoksukamera kuvissa ja siinä se ero on nyt reilut puoli minuuttia tuohon Göteborgin häntään, niin jäädäänpä seuraamaan miten tilanne kehittyy. No niin, täällä odottelee omaa suoritustaan Samuel Heinonen, Kalevan Rastin kakkosjoukkueen viestinviejä, tuore Tiiumila voittaja, mutta siviilissä metsäalan yrittäjä. Sulla on 8 henkeä kaikkia yrityksessä, kaikki suunnistaa, kaikki on täällä Jukolassa mukana, mutta eri joukkueissa. Katsooko työnantaja tai pomo niin sanotusti alaisten suorituksia millä silmällä? No, vähän seurailee toki mutta ei sillä lailla en halua keskittyä omaan suoritukseen pääosin. Kuulin sellaista, että tässä muutamien vuosien varrella niin sulla on firmassa ollut 2 myös sellaista työntekijää, jotka ei ole suunnistanut, mutta hepä ei kauan firmassa olleetkaan, niin syrjitäänkö teillä muita kuin suunnistajia? No ei syrjitä että nyt se 3 on ollut, mutta en tiedä, he ei ole ilmeisesti jaksanut sitten tätä suunnistustouhua niin paljon. Just, mutta muun muassa Maija Siano ja Toni Saari esimerkiksi on näitä firman työntekijöitä. Minkälainen meininki seuraavat viikot, niin puhutaanko vain Jukolasta työssä? No sen verran korjaa, Toni Saari on kanssa yrittäjä, että nämä muut on sitten töissä, mutta kyllähän me suunnistuksessa puhutaan ja nähdään toisiamme pääosin täällä suunnistuspiireissä enemmän kuin töissä. Just. No kerro vielä ihan lyhyesti, että onko se niin kuin, että metsäalan yrityssuunnistaja, niin se on semmoinen kombo, että se menee kuin luonnostaan ja työnteko on niin sanotusti pelkkää viheltelyä. No se on vähän silleen, että suunnistus on sinänsä vähän huono laji ton rahoituksen suhteen, että
monen pitää valitettavasti jotain tehdä, että vinkkejä vaan tonne isommille yrityksille, että kannattaisi vähän alkaa rahaa laittaa suunnistajiin. Suunnistus on kovaa urheilua ja huippu-urheilua, että meilläkin moni niin kun tekee töitä sen suunnistuksen ohessa eikä harrasta suunnistusta työn ohessa. Että kyllä se mullekin on kuitenkin se elämän pääsisältö. Työ on vaan sivujuttu. Selvä, kiitoksia, onnea omalle osuudelle. Tässä todellinen metsien mies. Näin saatiin siitä Akseli Virtanen myöskin tuohon ensimmäiselle väliajan rastille. 7.33 oli ero kärkeen. 6.49 oli edellisessä vaihdossa Turun metsäkävijöiden ero, eli Akseli Virtanen on pikkusen joutunut antautumaan, mutta ihan kelpo aloitus kuitenkin. Ja hyvin myöskin Uuden-Seelannin Felix Hunt, 21-vuotias mies, joka on ollut tuossa maailmankapissakin mukana touko-kesäkuun taitteessa. Pitää asemansa ja Farum Tiisvilden ero kärkeen nyt 4.57 siinä. Ikaisten nousee voiman perässä. Hän tuli silloin kuviin myöskin. Sitten vähän karttakuvaa ja nyt hieman eri suuntaan menee tuo 6-7 väli kuin oli sitten tuossa 4. osuudella ja GPS:n perusteella aikavertailua, että siellä se pyörii 45-50 sekunnin välillä se ero kärkikolmikosta Stora Tunaan. Joo, aika tasaisena se pysyy, että Nydalenin etumatka nyt ajettiin kiinni tuossa Helsingin suunnistajien IFK Göteborgin toimesta ja Stora Tuna väijyy siinä taustalla. Ei oikeastaan hirveästi eroa vauhdissa. Nyt nähdään tässä Emil Svenski joutuu pienen sivuttaisliikkeen tekemään tuossa vihreälle tullessa ja siinä sitten hiukan taas tuo ero noihin edellisiin häntiin. Häntä on siis puoli minuuttia, niin kasvoi tässä kuvassa. Mut kuitenkin hyvin pitkälti aika lailla samanvauhtista on nyt tämä kärki ja takana tuleva Stora Tuna. Taustalla KV, MS Parma sitten seuraavilla sijoilla. Ja kun tuossa aikaisemmin tuosta NTN:stä puhuin, niin silloin kyllä silmät harrittivat aika alas. Se taisi olla nimenomaan Farum Tiisvilde, joka siinä kävi, koska NTN tuli hetki sitten vaihtoa siellä 43. Mutta nyt Stora Tuna korjailee taas kyllä hiukan sivuttaissuunnassa ja nyt oli jo semmoinen liike, että tossa menee jo hukkaan aikaa 10-15 sekuntia ainakin, enkä tiedä edes mitä siinä nyt sitten oli tapahtumassa. Hän ilmeisesti näki sen ojan, mutta sitten käänsi kyllä hyvin outoon suuntaan. Mielenkiintoista. No se nähdään sitten tuokion kuluttua, että mitä siinä sitten oikeasti tapahtui tai tulee tapahtumaan. Metsäkävijöiden jälkeen nyt seuraavat joukkueet sitten tähän IKHP Husqvarna ja UK Linee. 10,5 minuuttia on ero kärkeen. Isa Keskinsson ja Reto Ecker vievät viestiä. Siinä tuollainen parivaljakko, mutta 3 minuuttia on ero kuitenkin Turun metsäkävijöihin. Eli Turun metsäkävijät nyt vähän tuollaisessa tyhjässä raossa siinä. Katsotaan, olisiko Akseli Virtasesta sitten vielä saamaan tuota edellä menevää Farum Tiisvildeä yhtään kiinni, miten Felix Huntin matkanteko sitten jatkuu, kun Elias Kuukka kiipeää seuraavaksi ja Tampereen Pyrintö. Pyrintö nyt siellä 12. Vaihdossa Pyrintö oli 13, ero kärkeä oli siinä 12 minuuttia ja 10 sekuntia ja nyt siis Elias Kuukan ero kärkeä 11.21. Osuuden nopein kyllä, tähän mennessä kyllä. 13 sekuntia oli Ojanahoa nopeampana. No niin, ja sitten uudelleen tuo tilanne. Me jäimme siihen, että Stora Tuna tuli tuohon ojalle ja sitten alkoi tapahtumaan jotain. Joo, siinä oli jotenkin kummallinen sivuttaisliike, kunnes jäätiin vähän pimentoon, mutta nyt tässä nähdään sitten kokonaisuudessaan semmoinen varmaankin
ihmeellinen. Hän ei koskaan mennyt sen ojan yli ja lähtikin kummalliseen suuntaan. Ja siinä meni varmaan minuutti jopa aikaa Emil Svenskillä korjailla sitä tilannetta. Ja nyt ero kärkeen onkin sitten jo vähän suurempi, että se on varmaan melkein luokkaa 2 minuuttia. Että nyt se on taas vähän tukalampi sitten se tilanne hänelle. 1.45 näyttää olevan. Tällä hetkellä siellä näyttäisi olevan nyt Ojanaho veturin paikalla Udineeksi siinä vierellä ja taustalla hieman taaempana siinä tuon kuvan perusteella Elias Jonsson. Ja mihinkäs Jonsson nyt on matkalla? Aika pitkään menee tuota tietä pitkin. Kaikilla on tässä tuo D-rasti. Sieltä vähän koukattiin ikään kuin kumpareen takaa. Tuli toiselta puolelta tuosta kumparetta ja jäi vähän siihen epäröimään, mutta taitaa olla kuitenkin niin, että on ihan tuossa näköpiirissä vielä Helsingin suunnistajat ja IFK Göteborg. Jotenkin kummallisesti nyt Nydal vähän niin kuin jäi tuohon hetkessä 10 sekuntia, parisenkymmentäkin sekuntia tuli nyt eroa Helsingin suunnistajiin. Elias Jonsson ankkuroi silloin NTNU:n tiumilla voittoon vuonna 2023 ja se oli melkomoista juhlaa silloin, kun Trondheimilaisseuran värit ensimmäisenä kaartuivat maaliin, mutta nyt on tosiaan Nydalensin väreihin vaihtanut. Mutta on kyllä kieltämättä mielenkiintoista se, että tuossa on tuollainen pieni hajurako koko ajan. Jäi siihen nyt tommonen ero ja se tuli tuossa ihan hetkessä tuossa tiellä jotenkin. Jonsson hidastui ja on siinä nyt vähän kuitenkin taka-ajettavaa sitten. Sinne ne pojat pakeni pöheikköön Rastia D ottaessa ja Jonsson on vielä siellä taustalla. KB jäämässä varmaan edelleen yhtä matkaa tuolla. Patsekilla nyt ollut tuo hyvä sektori tuo Välikarastin jälkeen. Hän on imennyt tuo Tim Robertsonin eron kiinni ja taustalla nähdään, kun Kaikaalisten nousee voimaan Joona Huila lähestyy. Ja tässä tuo aikaero sitten saadaan tuo GPS:n perusteella parisenkymmentä sekuntia, eli siinä voi olla muutamin paikoin jopa hieman pientä näkösuojaa sitten kaksikolla. No kohta nähdään tämä todellinen tilanne sitten, kun miehet saapuvat tänne 5,2 kilometrin kohdalle. Eli se on Vainio rasti, jolle tullaan ja Olli Ojanaho johtaa tätä kaksikkoa nyt. Ja katsotaanpa mikä nyt on sitten reaktio. Tässä nähtiin näitä jyrkkiä 90 kulmia edellisellä osuudella. Ja mikä on sitten ero taustalla Nydalenin Elias Jonssonilla? Ei tuo virheellä selity, vaan onko nyt niin, että jotenkin tämä aamuyön tunti tai aamuyön ajankohta on sellainen, että kroppa ei ole ihan tikissä. Siinä on Jonsson. Vähän tuollaista on hankalan näköistä. Onko jalassa nyt? On. Kyllä. Siinä on nyt jotain vammaa selvästi. Tuo juokseminen oli hankalan näköistä. Siinä oli nyt kyllä varmaankin pikku loukkaantuminen, tai en tiedä oliko edes pikku loukkaantuminen, mutta vaikutti siltä, että joutui ontumaan. Ja se nyt ei tietenkään lupaa hyvää tähän loppuradalle missään nimessä, eikä toisaalta kyllä toivoisi kenellekään, mutta Nydalenin tilanne nyt ei kyllä vaikuta hyvältä. Pystyi kuitenkin Jonsson siinä ihan vielä vauhtia pitämään, mutta väistämättä se kyllä alkaa jossain vaiheessa tuntua, jos siellä esimerkiksi nilkka on mennyt tai jotain vastaavaa. Harmillista, jos näin on, mutta kyllä siinä oli havaittavissa siinä askeleessa jotain epänormaalia.
Nythän tässä on semmoinen tilanne, että Olli Ojanaholla Helsingin suunnistajilla ikään kuin etsikko aika oikeastaan lähti tonne omalle hajonnalle, IFK Göteborg lähti toiselle hajonnalle, että jos pystyy pikkusen nyt puristamaan siinä, niin olisi mahdollisuus ehkä saada pieni irtiotto, kun vielä tietenkään sitä Ojanahoa ei tiedä, mutta Stora Tunalla ja Emil Svenskillä omat vaikeutensa ollut siellä taustalla, niin tässä on Helsingin suunnistajien kannalta tilanne kehittymässä aika hyväksi. Ja olisiko ollut niin, että Emil Svensk lähti vähän yltiöpäisesti? Se vauhti, jota näimme siinä alkupään kuvissa, se oli raastavan kovaa. Olisiko sitten vähän käväissyt kone myöskin punaisella ja tiedetään, että siellä on niitä hankaluuksia ollut taustalla. Kyllä sieltä edelleen aika terävällä askeleella syötetään tulemaan, mutta kello kertoo 2,5 minuuttia nyt ero. Ei tuossa askeleessa kyllä mitään vikaa ollut. Päinvastoin se oli sitä samaa syöttöä, mutta onko sitten niin, että maalailee vähän karkeammalla pensselillä täällä ja tulee pieniä sivuajoja tai vastaavia ja sitä kautta sitten se ero ei missään nimessä kutistu kärkeen, vaan ennemminkin kasvu. Niin ja jos on jotain pientä epävarmuutta siinä jalassa, niin se voi vaikuttaa myös siihen, että hieman joutuu ikään kuin sitä karttakontaktia tai luopumaan siitä karttakontaktista, jotta asettelee jalkansa. En tiedä, tämä nyt on täysin spekulaatiota ja ei johda oikeastaan yhtään mihinkään, mutta käytettiin nyt se aika siihen, kun odotellaan seuraavaa joukkuetta. Eli nyt siellä olisi MS Parman ja KV:n aika kyllä ilmestyä pikkuhiljaa myöskin kuviin. Sieltä taitaa tulla, näkyy ainakin Tim Robertsonin hahmo. Mutta kyllä siihenkin se siinä myös. Minuutti on tullut lisää. Ja se tarkoittaa, että kärjessä pidetään nyt hyvää vauhtia. 3.41, 3.42 ja siitä omille hajonnoille. Robertson vilkaisee vähän olan yli. Pitääkö tämä paikkansa? Kyllä pitää ja sitten mennään. Udinekhän lähti hieman tuonne Olli Ojanahon suuntaan ja ei ollut täysin optimaalinen se toteutus. Ja siinä sitten Elias Jonsson ja katsotaan nyt vähän, että onko siinä. Edelleen on sitä mieltä, että joku tässä nyt vaivaa tässä hänen juoksussa. Vaikka sinänsä pystyy pitämään ihan hyvää vauhtia, mutta sellaista vähän kulmikasta ja tuntuu, että toiselta puolelta vähän pitäisi varoa jotakin. Tuuli heiluttaa siellä puiden oksia. Se tarkoittaa sitä, että lopullisesti nuo sadepilvet nyt pyyhkäistään pois ja täältä selostamasta kun katsellaan kisakeskuksen yllä näkyy jopa pala sinistä taivasta. Otetaan se ilolla vastaan ja niin varmasti myöskin koko Jukolan kylän väkisen ottaa. Ja me odotamme Olli Ojanahoa nyt 6 kilometriin. Se on Kölirasti. Tuttu paikka jo yöltä. Pimeiltä osuuksilta. Onko se etsikkoaika nyt sitten tässä? Ei. Ei ollut, koska siellä on IFK Göteborg käynyt ja sitten Helsingin suunnistus. Kyllä. Tässä oli, niin kuin nähtiin, niin hajonnoille mentiin ja Göteborg suoritti omansa tehokkaammin. 32 sekuntia tehokkaammin kuin Olli Ojanaho ja siinä nyt Jonsson on sitten iskenyt kuitenkin kulmikkuudesta huolimatta siihen Olli Ojanahon kantaan ja tässä on jäljellä vielä nämä lopun hajonnat tässä ennen lentokentän kulmilla sijaitsevaa rastia numero 16. IFK Göteborg on menossa tuonne H-rastille samoin kuin Helsingin suunnistajat, kun sitten taas Nydalen Elias Jonssonin pitäisi kohta nähdä, että nyt on semmoinen homma, että hänen pitäisi kaartaa nyt tonne vasemmalle ihan näitä aikoja. Vai meniköhän se aika jo? Niin. Kyllä tässä on nyt Jonssonin pitäisi toki ymmärtää tuo paikka. Se on täysin erilainen, mihin hänen pitäisi kääntää. Siinä nähdään nyt kärkisuunnista ja Udinek. Oli niin, että Jonsson oli kyllä tuossa nyt tulossa vähän liian pitkälle Olli Ojanahon perässä. Hänen pitäisi kaartaa sinne vasemmalle ja väistämättä nyt tuossa sitten saattaa käydä niin, että Nydalen jää taas vähän sinne taustalle. Ja sieltä Udinek loikkii
aukon laidasta tuonne ojien keskelle. Tulee vieläkin. Nyt tulee Nydalenille virhe. Tämä on aika mielenkiintoinen tilanne. Nyt tulee Nydalenille suurempi Ja siitä virhe. lähtee vasta armottomasti liian myöhään lähtee Isak Jonsson kääntämään omaa rastiaan kohden. Siinä vähän tuudittautui siihen, että nyt mennään Ojanahon kyydissä ja Olli taitaa mennä tuohon keltaiselle uralle tuolta vähän eri reittiä kuin Uudin Eeke. Toivottavasti ajaisi nyt kiinni vielä ennen tuota vaihtoa, jotta saataisiin sitten matkaan 6. osuudelle Helsingin suunnistajista mätyy perään vähintäänkin yhtä aikaa Filip Ossianssonin kanssa. Ja entäs sitten täällä 3 minuuttia hetken kuluttua täynnä ja Stora Tunaahan sinne odotellaan. Hemmisvenskin kurssi kääntynyt edullisempaan suuntaan. Päinvastoin. Puoli minuuttia tullut. 40 sekuntia lisää eroa. Eli kyllä siinä vähän nyt sellainen kaiku on, että olisi kuitenkin se alun rynnistys ollut sitten liian raju. Ja siellä tuli sitä suunnistusteknistäkin häiriötä. Tässä ollaan Pöheikössä. Kärjen kyydissä. Göteborg kyydissä. Pääsee siitä vähän ajouralle, joka ei sekään kovin herkullinen ole, mutta jonkin verran siinä näyttää olevan jo kuljettu edellisten osuuksien toimesta tai kenties Venlojen viestin, että kyllä tässä metsässä nyt aika paljon kuitenkin on myös uraa kuljettavaksi. Kyllähän se näin on, kun kisa etenee vääjäämättä kohti näitä viimeisiä osuuksia, niin uria on. Vaikkakin Tuomas Mattila ratamestarina on varmasti säästänyt vielä näille 2 viimeiselle osuudelle, joista toinen, eli tuo jälkimmäinen ankkuriosuus on koko kilpailun pisin, niin niitä koskemattomia maastoalueita. Hyvä oli vielä isku IFK Göteborgin Uudin Eekillä tuossa kohtaa. Joo, pystyi siinä ikään kuin semmoisen rytmin vaihtoon heti, kun maasto muuttui nopeammaksi, niin laittoi kyllä isku päälle ja tuskin se Olli Ojanahokaan siinä kovin kaukana taustalla oli. Tässä odotellaan sitten, eikä hirveän pitkään tarvinnut odotella, KVMS Parma käy sijoilla 5 ja 6. Mutta jälleen se 1 minuutti lisää edellisestä pisteestä, eli kyllä nyt käyrä on aikaeron suhteen alaspäin. Sijoitukset ovat nyt aika vakiintuneet. Ikallisten nouseva voima on sitten se seuraava. Ja Joona Huila oli tuolla edellisellä pisteellä 5.08 jäljessä. Ja hyvä sektori, katsopas 5 ja 10 ajaa todella hyvin nyt siitä kohta kiinni siinä jopa KV ja Parma. Siinä oli aika hyvää yritystä Huilalla, että tässä oli nämä edelliset 2 kaveria vähän ehkä väsyneemmällä jalalla ja Huilalla oli kyllä isku päällä. Kuten on myös Olli Ojanaholla tässä. Ja nyt katsoo sinne vähän oikealle, että mihin pitäisi pyrkiä. Tämä on nyt se sama kohta kuin edellisellä osulla seurattiin. Ja tässä on sitä korkeata varpua ja se sinun kuviorajasi tuolla vasemmalla. Ei siihen vieläkään mitään ja valtavaa väylää ole kyllä syntynyt. Sen verran vähän on 4. osuuden viestinviejiä vielä mennyt, koska tällä hetkellä, jos katsotaan tuota 4. osuuden vaihtotilannetta, niin eihän siellä ole vielä käynyt vaihdossa kuin 80 joukkuetta, kun siellä oli sitä luokkaa. IFK Göteborg käy tuossa kiitoradan päässä Ahorastilla, mutta ei ole enää Olli Ojanaholla kuin tuo 20 sekuntia vajaat eroa. Ja eiköhän Olli sen siitä ajan vielä kiinni, kun vaihtoon tullaan. Ja saadaan suomalaiskärki jopa lähdettäessä 6. osuudelle. Erittäin maukas ja jännittävä tilanne, ja kun muistetaan mitä tapahtui viestin alussa ensimmäisellä osulla Arttu Syrjäläisellä, iso virhe. Sijoitus oli kaukana, yli 5 minuuttia kärkeä. Jussi Raasakan mahtava toinen osuus, ja pikkuhiljaa siitä sitten ollaan noustu siihen tilanteeseen, että Helsingin suunnistajat on aivan kilpailua johtavan IFK Göteborgin perässä, kun jäljellä tätä tämän vuoden Jukolan viestiä on 2 osuutta.
Siinä Nydalenin Elias Jonsson hakee rastia. Ei ihan varmaan tiedä tarkalleen missä se on, mutta kyllä nyt ainakin tämä GPS-kuva näyttää, että hyvin lähellä hän oli ja taitaa nyt leimata siinä, mutta kyllä sitä eroa nyt tuli kuitenkin jonkun verran siinä, niin kuin ennakoitiinkin se hänen virheensä johdosta. Stura Tuna valitsi vähän enemmän tuota tievalintaa. Katsotaan sitten kohta, että leikkasiko Emil Svensk siitä sitten sitä toisen puolen kuviorajaa, mutta niin se on, että minuutti 40 sitä eroa on. Ei mies mitenkään poikkeuksellisesti irvistä ja ihan kohtuullisesti kuitenkin tuossa juoksee se havainto, joka tehtiin sieltä aikaisemmin osuudelta ja se oli työlään näköistä. Elias Jonssonhan oli tuossa keväällä loukkaantuneena, joutui jättämään sen takia Tiumilan väli. Ei ollut siellä Nydalenin joukkueessa, että liekö sitten jotain vanhoja peruja se, että on yksinkertaisesti vielä vasta saavuttamassa tai tulossa kuntoon tai hieman vielä vaiheessa, että joutuuko sitten vaan lihaskunto niin koville tässä maastotyypissä, että siellä ikään kuin lantio vähän heilahtelee siellä maastojuoksussa ja voisi ajatella, että siinä jotain isompaakin vikaa on. Voi olla vaan, että ei ole ihan huippukunto käsillä. Sekin on mahdollista. Huippukuntoinen oli tänään Udin Eek ja se kyllä näkyy kehokielestä, että on erittäin tyytyväinen ja saa siitä vielä lisää virtaa tuohon. Oli vastuuosuus hänelle. Tiukka paikka lähtee aivan kärki joukoissa tuolle osuudelle ja hän on kyllä onnistunut siinä loistavasti. Nosti joukkueensa kärkeen ja hymy kohoaa sieltä huulille ja vilkutellaan sinne maaliviitoituksen varteen. 21-vuotias mies, joka pääsi myöskin maailmancupin debytoimaan tuossa viimeisellä kierroksella, joka käytiin tuolla Ruotsin Skara Lidköpingissä. Sitten Olli Ojanaho ja se on se alle 15 sekuntia. Todella hyvä osuus myöskin Ollilla. Ja mikä tärkeintä tällä hetkellä, ne kaksi pahinta eli Nydalen sekä Stura Tuna ovat jääneet hieman lisää. Minä uskoisin, että Göteborgia vastaan Helsingin suunnistajamiehistö kyllä pitäisi riittää, jos aivan sitten lopputaisteluihin mennään, mutta kilometrejähän on vielä jäljellä. Sitä ei pidä tässä kohtaa unohtaa eikä ruveta jakamaan vielä yhtään ainutta sijoitusta tässä kilpailussa. Ensin tuo vajaa 12 kilometriä kuudesosuus ja sitten 16 kilometrin ankkuriosuus, niin se on vielä iso siivu lohkaistavaksi tämän päivän kisassa, mutta siitä kärkimatkaan ja perään, Mathieu perään numero 3 rinnassa. Kannostukset kuuluvat sieltä Helsingin suunnistajien seuraväältä, jotka odottavat sitten omalle osuudelle pääsyä. Ja sitten Jonsson myöskin loppusuoralle ja Nydalens SK. Kyllä siinä puhallellaan ja vähän irvistellään, mutta ei siitä nyt muuten sen enempää sama homma tulkintaa. Kyllä. Tässä. Tiukka on Emil Svenskin irvistys. Alkuvauhti oli hurjaa ja lupaili, että sieltä ajetaan jopa tämä kärkiryhmä kiinni, mutta toisin käy. Nydalensin ero vaihdossa on 1.45. Stura Tunalla se tulee painumaan sinne yli 2,5 minuutin. Katsotaanpas nyt mitä se sitten oli tuolla kenttäpäädyssä. Se oli 2.46. Ja siellä nähdään sitten väliaikatietojen perusteella, että MS Parma Ikaisten Nouseva Voima ja KV ovat nyt yhdessä siellä Kiitoradan päässä olevalla Ahon rastilla. 4.55 on ero kärkeen. Ja näin siitä kartta eteenpäin Elias Jonssonilta Howard Sandstad Eismulle. Ja sitten Emil Svensk
Voi olla, että siitä se ihan paras puristus kuitenkin puuttuu. Kyllä, olen samaa mieltä. 6 perättäistä voittoa, 7 on haussa, mutta nyt se on tiukan työn takana. Vaikka 2 viimeistä miestä ovatkin kyllä pelottavan kovia. Henrik Johannesson on tällä kaudella ollut hyvässä vedossa. Ja sitten ankkurina Viktor Svensk. Ja tuolta kentän päästä tuli vielä tuo 8 sekuntia lisää sitten tähän vaihtoon eroa tuolla fyysisellä osuudella. Olli Ojanaho, sinunkin osuutesi jälkeen Helsingin suunnistajilla näyttää nyt kyllä erittäin mallikkaasti viesti kulkevan, mutta minkälainen tämä sun oma 5. osuus oli? No alkuosuus oli tosi vaikea. Suunnisti huonosti, oli heti pahaa peitteisyyttä alussa ja oli just vaikea valaistusolosuhde, kun niin kuitenkin kartalukuun tarvi valoa ja pimeässä oli välillä pimeää, mutta sitten yritti pitää valoa mahdollisimman pienenä, että näkisi tavallaan, tai tuli sitä silmä, kun oli valoisa ja pimeä sekoitusta. Siinä olin tosi epävarma ja aika pettynyt siihen alkuun, mutta sitten pystyi onneksi kasaamaan pikkuhiljaa paremmin loppua kohti. Ja sitten tuossa hajonnoilla jäin tuosta Göteborgista, vaikka vedin se omaa ihan hyvin, että loppu tuli hyvin. Siinä ei ollut mitään viilattavaa enää. Me puhuttiin tässä jo teidän esimerkiksi tästä etävalmennuksesta, siitä miten te saatte vähän jo jotain vinkkejä vielä viestien etenemisestä, niin oliko jotain hyötyä, mitä sä pystyt hyödyntämään tässä omalla osuudellasi? No joo, kyllä Venloja seurasi tuossa kun teippas ja se välipalaa puoliyön aikaan, niin seurasi tätä Jukolan lähetystä. Kyllä siitä kävi ilmi, että haastavaa se on ja sitä se oli, että tosi epämääräisiä alueita, että ei päästynyt missään nimessä helpolla. Ei muuta kuin nyt seuraamaan, miten teille käy. Kiitti. Kiitos. Ja siinä suomalaisjoukkueita vaihtoon MS Parma 5, KV 6. Ja kyllä siellä myöskin nyt ikallisten nouseva voima oli vetämässä tuota porukkaa, niin, kyllä. Nouseva voima. Jostain syystä tuo leima ei nyt sitten tarttunut tuohon, että olisi tuo aika saatu, mutta siitä Huilalla oli tänään hyvä fyysinen päivä, ainakin verrattuna Parman ja KV viestin viejiin. Ja tuossa saimme myöskin tuolta vähän taustalta tietoa. Kiitoksia Jannelle, eli Elias Jonssonin on ollut 2 nilkkaleikkausta ja tämä oli 3. kilpailu 15 kuukauteen, eli siinä sitten ehkä selitystä hieman sille, miksi tuo vire ei välttämättä ollut aivan niin hyvä. Kelpo veto joka tapauksessa Elias Jonssonilta ja säilytti siinä omalta osaltaan joukkueensa tuntuman kärkeen ja tilanne siltä osin toki vielä ihan auki ja oletettavasti on tekemässä kohtuun nopeakin paluuta ihan sinne huippukuntoon. Janne Salmihan toimii tosiaan Norjan maajoukkueen vetäjänä ja norjalaisten menestys on ollut kyllä hyvää. Viimeisempänä näyttönä tuolla maailmancupissa sprinttiviestin voitto. Ja tänään Nydalin ankkurina oleva Erik Langnar Breivik myöskin pesi tuossa viimeisessä maailmancup viikonlopussa knockout-sprintissä kaikkia otti sieltä voitomies, jolle sopii näköjään niin vaativat keskimatkat kuin sitten knockout-sprintitkin. Ja katsotaanpa nyt sitten tuota tilannetta, saadaanko me tuo ikallisten nousevan voiman aika tuolta jostain, ei sitä nyt tuohon tule. Tässä kuitenkin vaihtoa lähestyy seuraavaksi Turun Metsänkävijät ja sijoitus todellisuudessa on 8. Ja se menee sinne 7.45, kun Akseli Virtanen tuossa vaihdossa leimaa.
Aika hyvää kyytiä on tullut, eli ei ole ero sitten juurikaan muuttunut tuossa viimeisellä kolmanneksella kärkeen, joten varsin kelpo esitys myöskin häneltä. Ja Virtanen on tässä vaiheessa osuudella kolmanneksi nopein. Toki tuossa todennäköisesti Joona Huilan aika sitten puuttuu. Toivotaan nyt, että se sinne tulee. Ja nyt se sinne ponnahtaa kyllä, nouskin ero kärkeen 5.02 ja Huila osuuden kolmanneksi nopein. Kärki kaksikko oli tässä 5. osulla kaikkein nopeimmat. 44-46 on Olli Ojanahon aika. Ja siinä Turun metsänkävijöiden Virtanen tuo ja Ruslan Glebov sitten lähtee matkaan. Ja kun tuossa puhuttiin näistä valmistautumisista ja leireilyistä, niin tuossa jo pari viikkoa sitten Kymenraasti viestin aikaa Kouvolassa valmentaja ja manageri Juha Suntilasena totesi, että 6 kertaa on käyty harjoittelemassa eri leirillä näitä maastoja ja pitäisi siinä mielessä olla hallussa, tai siis harjoitusmaastoja. Ja siinä tulee Farum Tiisvilde. Edelleen ihan kelpo sijoilla. Kyllä. Felix Hunt siinä leimaa itsensä vaihtoon 9.12 ja matkaa lähdössä Tsefa Favae siinä juuri kuvissa. Näistä 2 ennakolta ainakin se kovempi mies, mutta varmasti myös hänelle aika mielenkiintoinen paikka ja tilanne, joskin nyt siinä edessä on jonkun verran rakoja. Ilmeisesti taaksekin tulee sitten pieni ero sieltä Tampereen Pyrintöä ja Elias Kuukka todennäköisesti odotuksessa seuraavaksi. Mutta kyllä tanskalaisjoukkue on tänäkin vuonna esiintynyt todella hyvin ja kun otetaan huomioon, että heillä ei pitänyt ainakaan olla aivan niin kova joukkue kuin vuosi sitten, niin kyllä vain mennään todella hyvin tässä kohtaa siellä 9. Yön pikkutunneilla ollaan, mutta chatissa on riittänyt läpi yön vilkasta keskustelua. Atte, poimi sieltä meille joku hieno tarina. Kyllä chatissa on pysytty hereillä, on seurattu perheenjäsenten etenemistä ja kun nähty, että on tullut maali, ehkä sitten menty nukkumaan, mutta Katriinalla oli hieno tarina. Jukola muistella on kysytty, niin vuodelta 2012 Vantaalla oli nyrjäyttänyt nilkan hyvin alussa, korjannut tämän seisomalla jääkylmässä ojassa ja kun nilkka oli siitä menettänyt tuntonsa jatko maaliin asti ja siitäkin matkasta selvittiin. Eli siis chattiin voi osallistua ja meillä on myös asiantuntija Aleksi täällä, joka mielellään vastaa chatissa kaikkien teidän kysymyksiä, joten rohkeasti mukaan. Ja lentävä reporterimme Jussi on löytänyt todellisen soturin tuolta, joka on lähdössä nyt aamun valjetessa maastoon. Täältä Jukolan portin liepeiltä löytyy muuten todella mielenkiintoinen juoksuun lähtiä. Tuomo Niskanen, sä olet kenties kautta aikojen ensimmäinen, jolla on jalkaproteesi on lähdössä tonne Jukolan metsään. Mitä sä oikein oot tekemässä? En mä tiedä. Mä itekin mietin ihan samaa, mutta suunnistusta on harrastanut koko elämän ja vammauduin tuossa joku sen vuosia sitten, niin nyt on aika, että pitää se on luvastaa, että on puhunut, että tämä haluan tehdä joskus ja nyt on aika. Sulla on vähän tässä jotain lisärekvisiittaakin, eli onko sulla sauvat mukana vai? Joo, että mulla tasapaino on sen verran huono, niin on pakko ottaa kävelysauvat ja sitten sauvakävelysauvojen kanssa kun menen, niin sitten karttaa ei pysty, niin sitten on hisu karttatelineellä on tähän rinnassa ja sen kanssa sitten mennään matkaan. Ja oliko näin, että sulla on myös sitten niin sanotusti turva-avustaja völjyssä? Joo, että saman seuran kakkososuuden juokse on käynyt jo maastossa, niin hän tulee varmistaa, että on taipumusta kaatuilla niin paljon, niin se on varmistaa vaan sen, että ei tapahdu mitään. Hurja äijä, olet ihan lyhyesti vielä olet tässä kun olet treenaillut, niin minkälaista se on metsässä mennä, että tosiaan tuntuuko siltä, että varmasti menee reitti läpi vai onko vähän semmoinen, että katsotaan miten käy? Kyllä aika iso pelko on, että 4 kilsaa suunnista on ollut pisin ja siinä on mennyt 1,5 tuntia, että veikkaan, että se tuplataan vähintään tänään, mutta katsotaan, kun maaliin saisi hyväksytyn tuloksen, niin se olisi tärkeintä. Täällä on sellaista suomalaista sisua, todellinen ilmentymä.
Seuraamme mielenkiinnolla, miten Tuomo Niskasen tänään tuolla reissussa käy. Toivottavasti hyvin, ja Tuomohan on kuitenkin tunnettu myöskin tuolta tarkkuussuunnistuksen puolelta, eli laji, jota voi harrastaa myöskin mikäli on eri asteista vammaa. Eli tarkkuussuunnistus nimensä mukaisesti on laji, jossa fysiikalla ei ole merkitystä, vaan kartanlukutaito ja hahmottaminen on se osa-alue, jota tuossa lajissa arvioidaan. 10. vaihtoon saatiin IKHP Husqvarna ja sitten 11. Tampereen Pyrittö, ja Pyrinnöllä nyt tälle osuudelle lähtee sitten Fabian Ebersold, joka on myöskin ankkuriosuutta juossut, mutta tänään sitten valmistautunut 6. osuudelle, jonka mitta on tuo vajaat 12 kilometriä. Emil Svensk, först. Hur är det möjligt att du är här om du har haft en fotoperation 3 veckor sedan? Ja, det är nog för tidigt egentligen, men Jukkola vill man aldrig missa, så att ja, det är jättekul att vara med bara, så att ja. Hur var det då? Ja, det var något fruktansvärt jobbigt var det. Det var svårt med tekniken när man blir så trött på en gång och stapplig och dålig känsla i skogen, men jag har gjort det jag kunde. Några misstag, men ja, det är klart det grämer de misstagen, men ja, helt okej. Och foten är bra? Ja, jag känner inte så mycket när jag springer, jag inte, men ja, det är nog fruktansvärt jobbigt att springa skogen, så att ja, det är jobbigt. Okei, tack så mycket. Ja, tusen tack. Siinä Emil Svensk totesi, että ei missään nimessä halua missata Jukolaa, ja siksi oli mukana, mutta kyllä oli tänään ollut työlästä ja oli vaativaa myöskin teknisesti ja muutamia virheitä, ja hän teki minkä pystyi. Ja samalla nähdään siinä, kuinka Helsingin suunnistajat nyt 2,7 kilometrin kohdalla on kärkipaikalla. Mathieu Perään. Ja tämä näyttää nyt erittäin hyvältä, mutta kyllä me varmaan, Antti, vielä vähän maltetaan tässä kohtaa. Ei aleta vielä maalailemaan liikaa, vaan nyt keskitytään siihen, että Perään suorittaa rastiväli kerrallaan tätä perustyötä, ja miten tilanne sitten lähtee tästä kääntymään. Siinä nähdään tuo Göteborgin ero, se on 51 sekuntia ja sitten tulee kovaa. Tässä ehkä se kaikkein kovin uhka, eli Nydalens SK 102. Hmu on myös aloittanut erittäin vahvasti tämän osuuden, ja jos oli väkevän näköistä tuo Peränin meno, niin oli se kyllä Hmullakin, ja Howard Sandstad. Hmu on itse asiassa ollut 30 sekuntia Peräniä nopeampi tässä radan alkuosalla. Ja nyt mennään sitten jälleen tuonne vähän uudemmalle maaston osalle myöskin meidän näkökulmastamme, ja siinä on tuollainen väli, joka kiertää tuo kielletyn alueen, ja siinä on sitten aika suoraviivaista toteutusta tarjolla. Tuskin nämä miehet lähtevät kauheasti polkuja kiertelemään, ja siellä on tuo iso voimalinjakin sitten vielä pysäyttämässä ennen rastia. Tässä Filip Ossiasson, IFK Göteborgin 6. osuuden viestinviejä samaisella polulla. Menee tuosta ensiapupisteen vieritse. Tekee hieman poikkeavan reitinvalinnan, eli Helsingin suunnista, ja viestinviejä menee aivan tuolle linjalle saakka ja lähtee sieltä sitten toteuttamaan tuota rastinottoa, mutta Ossiasson hyökkäsi heti käytännössä lähes viivaa pitkin tuonne. Siellä on tuollaisia pieniä polkuuria, mutta ne eivät kauheasti kyllä suunnistajia auta tuossa kohtaa. Joo, ehkä voi olla, että enemmän on siellä sotkemassa vaan, jos niihin tarttuu turhaan niitä lukemaan, mutta tuossa nähtiin niin heti pikkusen eri reittejä. Tässä Stora Tuuna, Henrik Johannesson. 3:07. 2:54 oli edellisessä vaihdossa, eli ei ole tapahtunut mitään merkittävää saavuttamista, ja itse asiassa osuusajoissa hän on melkein minuutin Hmua hitaampi.
siinä juuri Edgemuu ja hän teki sitten tuosta Peräänin ja Ossiassonin välistä tuo ratkaisu, meni tuollaisen pienen kaivannon poikki ja sitten nousee tuonne kohti tuota sähkölinjaa. Ja kyllä Mathieu Perään hyvin toteuttaa tällä hetkellä ja tuolta aika mäen korkeimman kohdan kautta varmasti näkee tuolla edessä nyt siitelevän nuo rastia edeltävän kumpareessa tuo pieni kulmajyrkäne on ja pystyy sitä kautta sitten vähän niin kuin laajentamaan rastipistettä. Toki tuonne takarinteeseen pitää hieman pudottaa, siinä on aika pienehkö jyrkänne. Edgemuu vähän huonosti mun mielestä toteuttaa tätä rastiväliä tällä hetkellä, että menee vähän niin kuin ylös alas ja vielä ton yhden huipun läpi tosta, että kyllä Peräänin reitti oli hyvä, se todettakoon. Hän maksimoi tuon tien käytön ja sitten vielä suunnistuksesti helppo osuus ja tuolla linjalla vähän polkua alle pystyy tuon nousun tulemaan, niin siinä mielessä varsin hyvä, jos tuo lippu tuolta hyvin löytyy, eikä ainakaan mitään isompaa piruettia sinne ala tekemään. Entä sitten tuo 7, onko se vain tuosta aukkoja pitkin hyödynnelle vai miten lähtisit tuo toteuttamaan? Melko pitkälti juuri näin, että melko simppelin näköinen rastiväli kuitenkin, aika suoraan se täytyy mennä. Ja sitten takaisin tähän 2,7. Tämä on linjarasti. Niin saadaan vielä tähän aamukahdelle viimeiselle osuudelle vähän uusia rastikohteita. KV ensin 5. Ja sen jälkeen Ika sitten nouseva voima Tuomas Kotro. Kyllä Nouski on hyvin nyt pelissä mukana ja heidän taktiikkansa ainakin tähän mennessä näyttäisi toimineen suunnitellulla tavalla. KV:n viestiä vie Daniel Vandas. Hyvin on KV:kin taistellut kyllä tämän yön läpi, että koko ajan on oltu ihan siinä kärkikahinoissa mukana ja tässä on nyt erot kuitenkin kasvanut sen verran suureksi tuolla kymppisakin sisällä, että KV ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että tulee saavuttamaan tänään kyllä hyvän sijan ja selvästikin vieläpä 10 parhaan joukossa. Edellinen suomalaisvoittaja, ja kyllähän me tänään sitä janoaisimme sitä suomalaisvoittoa, kuten varmasti Helsingin suunnistajat, jotka tällä hetkellä siitä väkevimmin ovat taistelemassa ruotsalais-norjalaisjoukkueita vastaan ja toistaiseksi näyttää aivan hyvältä. Ja näin se 7. rasti tuntuisi sieltä hyvin löytyvän Mathieu Peräniltä, ranskalaissuunnistajalta. Tuossa tuo keltainen aukko, hakkuaukko, se muuttuu tuollaiseksi, missä on vihreitä pisteitä, eli todennäköisesti vähän semmoista korkeampaa kuusitaimikkoa tai vastaavaa, joka vähän heikentää näkyvyyttä, mutta kuitenkin se on sellainen aukkomainen alue. Tällä hetkellä 5. vaihdossa on nyt 29 joukkuetta, viimeisempänä Tampereen Pyrinnön 2. ja juuri 30. vaihtaa IL Tyrving. Viime vuoden 7. nyt hyvin kaukana ja heillä ei myöskään tänä vuonna ole Matias Kipurtsia mukana. Ymmärtääkseni Kipurts on häissä tänä viikonloppuna ja muutenkin on panostanut nyt tuohon juoksupuoleen enemmän. Näin kilpailu etenee 6. osuudella täällä rastien 6-8 maisemissa. Harvinaista herkkua on ollut 2000-luvulla se, että suomalainen suunnistaja tuo Jukolan viestissä joukkueen voittajana maaliin. Nyt täällä studiossa on yksi herra, joka siihen on pystynyt. Janne Salmi, sehän oli ihan melkein eilispäivänä, onko sitä 25 vuotta aikaa. Vieläkö muistat? Muistan kyllä hyvin, joo. 25 vuotta, että sitä täällä ollaan juhlistamassa.
No nyt näyttää aika kivalta, kun katsotaan Helsingin suunnistajien menoa. Minkälaista se on tässä vaiheessa olla joukkueessa jännittämässä sitä, kun viimeistä edellistä osuutta viedään ja tiedetään, että taistellaan voitosta? No en pysty Tumpin puolesta puhumaan, mutta kyllä mä voin tunnustaa, että itseäni jännitti aika paljon ennen jokaista ankkuriosuutta, varsinkin niillä kerralla, kun tiesi, että on mahdollisuudet voittaa. Kyllä se on niitä jännimpiä paikkoja, mitä suunnistaja no. Sorry. Ei mitään. Mitä mun uralla on ollut. No tosiaan, nyt sinä aiot vielä tänä aamuna, aamun valjetessa vielä itsekin lähteä tuonne maastoon. Olet nähnyt TV-kuvaa sieltä jo. Miltä näyttää haaste tällä kertaa? No kyllä se näyttää ihan riittävältä, että kävin eilen tuolla mallisuunnistuksessa tai perjantaina ja se oli möykkysempää se maasto kuin mitä mä kuvittelin ja nyt kun on vielä satannut, sinne on tullut uria ja ne on aika kuraisia, niin ne kivet tulee sieltä vielä esiin. Et ei se oikein tämmöistä veteraanin maastoa ole, mutta onneksi on tasasta ja suunnistuksellisesti vaativaa, niin ehkä sillä kompensoidaan sitten, että ihan mielenkiinnolla ja reippain mielin lähden ankkuriosuudelle. Kotimaastoja, suomalaisia maastoja rymyämään. Janne, sinä olet nyt sitten viihtynyt valmennustehtävissä ulkomaille. Kerro meille vähän siitä, miten on viime vuodet sujuneet. No todella hyvin on sujuneet. Että kyllä mä oon viihtynyt aivan äärettömän hyvin, että kaikki Norjassa, Norjan suunnistusliitossa ja maajoukkueessa toimii todella hyvin ja mahtavia nuoria ihmisiä ja loistavia urheilijoita ja kyllä se on ollut mun elämän parasta aikaa urheiluuran jälkeen. Ja työ jatkuu. Teit hiljattain jatkosopimuksen, eikö näin? Joo, kaikki on ollut tyytyväisiä, niin nyt sopimus, tämä toinen 3 vuoden sopimus loppui nyt, tai loppuisi lokakuun lopussa, mutta me päätettiin nyt jo hyvissä ajoin tehdä seuraava 3-vuotinen sitten vielä. Aleksi, sinä olet tosiaan maastossa käynyt, niin kerrohan nyt Janneelle, että mikä siellä odottaa. Kannattaa aloittaa tarpeeksi hiljaa. Säästellä paukkuja loppuun. Mutta on siellä hienoakin maasta, mutta aika semmoista kuravellia, niin kuin sanoin, että ne kivet tulee pintaan sieltä kyllä. Mutta on hienoa maasto. Otatko ohjeet vastaan? Ei kyllä täysillä alusta asti vaan. No se on se toinen ratkaisu. Ja me lähdetään katsomaan, minkälaisia ratkaisuja viimeistä edellisellä osuudella kärjen osalta nyt juuri tehdään. Ja siinä nähdään sitten Stora Tunan lähestymistä tuohon 8. rastille. Ja täällä nähdään se, että 4,7 on jo käynyt Helsingin suunnistajat ja Mathieu perään. Kotkarastilla ollaan. Seuraava numeroliivinen kilpailija näkyy siellä ja menee hieman tuonne oikealle. IFK Göteborg tekee virheen, mutta havaitsee sitten ratkaisevalla hetkellä tuon, no en tiedä havaitsiko rastilipun vai tuon letkan, joka tuosta lähti, mutta näin. 59 sekuntia Filip Ossias on jäljessä. Nylanen oli siinä mukana. Tuli sieltä ihan täsmälleen samasta suunnasta kuin IFK Göteborg ja 1.08 ero Helsingin suunnistajien käytännössä. H-Move etenee ihan samaa vauhtia kuin Mathieu perään. Se oli 1.02 tuolla ensimmäisellä väliaikapisteellä ja nyt sitä oli sitten 6 sekuntia lisää. Ja siitä päästään kuin tilauksesta sitten nautiskelemaan Helsingin suunnistajien menosta. Siinä vähän taitellaan karttaa uudelleen ja havainnoidaan maasta. Ja nyt on aika erityyppistä, mitä ollaan nähty tässä. Vähän tuommoista polunpohjaa ja oikein tuosta kangasmaastoa. Eli se, mitä tuossa vähän Aleksi ja Jannekin spekuloi tuosta, miltä se on näyttänyt ja mitä se on ollut, niin voisi olla tällaistakin. Ja Jannehan on suuntaamassa sitten aikanaan ankkuriosuudelle siellä TUS Jukola Kings 1 kolmannen osuuden jälkeen siellä 282. Ville Repo toi viestin ja nyt Jyrki Eskola sitten jatkaa, Jukka Nikula ja Rasmus Ödum ja Janne Salmi sitten ankkuriosuudella. Kyllä sillä Jannellakin sitä matkaa riittää 16 kilometriä. Stora Tuna oli
ensimmäisellä väliaikan rastilla jäljessä 3 minuuttia 7 sekuntia Henrik Johannesson. Ja hetken kuluttua sieltä taitaa tulla. Kyllä, sieltä hyppää kalliolta alas. Liivi. Se nousee tuota pientä notkelmaa tälle rastille, joka on nimeltään siis Kotka. 2.50, joten siitä on hieman lohkaistu nyt pois, mutta edelleen sitä on aika reilusti ja samalla tavalla kuin perään, niin myöskin Johannesson siinä taittelee karttaa ja katselee vähän, että mihin tästä lähdetään. Se kertoo sitten radan seuraavasta haasteesta jotakin. Tässä perään. Siellä muuten tuo toinen Tussin Jukola Kings-joukkue, niin on vain muutaman pykälän perässä. Robert Hetsko toi viestin siellä 291 ja näistä joukkueista pyrittiin tekemään aika tasavahvat ja hyvää kisailua sitten on luvassa. Ja ankkuriosuva Jannea vastassa on Jaromir Svihovski tsekkisuunnista ja voittaja myöskin tuolta 2001 vuodelta. Silloin kisattiin Jurvassa Nikkari Jukolan nimissä. Ja silloin näitä suomalaisia ankkureita oli kosolti, kun vähän tutkimme tilastoja, niin taisi olla 10 parhaan joukossa peräti 9 suomalaista ankkuria. Se on aika harvinaista herkkua. Tänään päästään näkemään nyt ainakin sitten tuossa kärkipäässä 2 ankkuria, kun Tuomas Heikkilä on Helsingin suunnistajien viimeisen osuuden viestinviejä ja ikallisten nousevalla voimalla Eetu Savolainen. Ja MS Parmalla tietysti Akseli Ruoholla, myöskin Parma kympijoukossa vielä hyvinkin. Tässä menee numerolla 5 nyt Filip Ossiasson. Hyvin selkeätä on tässä kohtaa tämmöinen fyysinen osuus. Päästään nautiskelemaan nyt polkureitin valinnoista. Tätä ei juuri ole tarjolla ollut kyllä ainakaan yöosuuksilla, vaan enempi ollaan väännetty siellä oikein kunnon metsämaastossa, mutta tämä on jälleen kerran se ominaispiirre tässä Ohrakankaan alueella. Ja nyt ollaan käytännössä sillä maaston osalla, jossa ei niin paljon ole tähän mennessä edes käytykään. Seuraavana meillä taitaa odotuksessa olla suomalaisjoukkueita, Ikaalisten nouseva voima, KV muun muassa. Taitavat tulla sieltä peräkkäin. Siinä ensin Kotro ja sitten Vandas. Puolisen minuuttia ovat jääneet lisää ja heistä minuutin päässä oli sitten MS Parman Jürgen Jonas. Ja sitten olikin pidempi rako ennen Turun metsäkävijöitä ja Ruslan Klipovia. Joten pikkuhiljaa kun viesti etenee nyt näille viimeisille pidemmille osuuksille, nämä aikaerot alkavat suurenemaan ja myöskin sijoitusten petraaminen käy entistä hankalammaksi, mitä kauempana tuolla ollaan. Jos vaikka mietitään nyt tällä hetkellä Tampereen Pyrinnön tilannetta, Fabian Ebersold ensimmäisellä väliaikarastilla siellä 10.12.04 johtavaa Helsingin suunnistajia perässä. Siinä olisi Farum Tiisvilde nyt minuutin ja 20 sekunnin päässä. Tsela Favae, uusiseelantilaissuunnistaja. Ja sieltä taustalta Kalevan rastikin alkaa hiipiä. Tomas Krivda nyt siellä 13. 14.30 on ero tuolla väliaikarastilla. Pikkuhiljaa, mutta voi olla, että ne rajat menee siinä
kymppisakit tienoilla suurin piirtein. Farm Tiisvilde on 9. 10.44 siinä ehkä. On ne mahdollisuudet edessä. Toki kovista joukkueista muun muassa Tampereen Pyrintö on Kalevan Rastia 2,5 minuuttia edellä tässä vaiheessa ja UK Line siinä lähempänä tuntumassa 45 sekunnin päässä. Ja sitten kuviin saadaan MS Parma, Jyrki Joonas, virolaissuunnistaja 7.53 on nyt jäänyt vähän reilummin tässä kohtaa. Kotro ja Vandas ovat tämän osuuden nyt 4,7 kilometriin menneet tuolta vaihdosta parisen minuuttia virolaissuunnistajaa kovempaa. Kaikkein nopein on ollut Håvard Sandstad Eismo tässä vaiheessa ja seuraavan kerranhan sitten väliaikoja saadaan vasta tuolta 7,1, silloin ollaan saunarastilla. Jos nyt kuitenkin sen verran vähän tässä maalaillaan ja mietitään tuota voittoasiaa jo tässä kohtaa, kun olemme lähestymässä puolta väliä tästä 6. osuudella, niin Helsingin suunnistajilla on yhteensä se 8 voittoa, mutta se viimeisin on vuodelta 1970. Lähelle ovat päässeet, Enossa taisi olla lähimpänä silloin 2017, kun IFK Göteborg vei voiton, mutta onko se jo sellainen pakkomielle, että se alkaa kääntyä se voiton tavoittelu itseään vastaan, mitä luulet? En osaa sanoa. Helsingin suunnistajat on kuitenkin vakiinnuttanut eräällä tapaa paikkansa ihan tässä kärkitaisteluissa näissä suurviesteissä. Et ehkä heillä on jäänyt vähän sieltä lopusta sitten puuttumaan kuitenkin viimeisiltä osuuksilta sitä kovuutta, millä olisi pystytty taistelemaan näitä kovimpia joukkueita vastaan. Ja toisaalta myös Stura Tuuna viime vuosina on ollut oikeastaan lyömätön, kun he on tehnyt niin kovia joukkuesuorituksia, niin vaikka siinä olisi Helsingin suunnistajat tai joku muu joukkue tahansa pystynyt venymään, niin silti voi olla, että sitä voittoa ei olisi tullut. Nyt ehkä mä näen enemmänkin tänä vuonna niin kuin sen ensimmäistä kertaa todella niin kuin realistisena, että Helsingin suunnistajat voisi Jukolan voittaa ja he tietää se toki itsekin ja perustaso on heillä niin kova, että he on jatkuvasti siinä 3 paikkeilla, 3 parhaan joukossa. Silloin voi ajatella, että jos joukkue tekee oikein kovan onnistumisen, niin sitten se voitto on mahdollista. Ja nyt tällä hetkellä ainakin toistaiseksi niin Helsingin suunnistajat on kuljettanut tätä viestiä mainiosti ja johtaa viestiä. Heillä on siellä kuitenkin kova ankkuri, niin miksei? Ja joukkue on hyvin pitkään ollut avainpelaajien osalta samassa kokoopanossa ja jokainen mies on kerännyt aina vuoden kerrallaan lisää kokemusta. Syrjäläisen veljekset, Olli Ojanaho, nyt Tuomas Heikkilä, kaikki alkavat olla siellä 30 korvilla jo ja sitten nuoria vastuukantajia, kuten tietysti Rasmus Töyrylä sekä Jussi Raasakka. Että kyllä tässä niin kuin alkaa olemaan niin paljon rutiinia nyt tässä joukkueessa mun mielestä tähän Jukolan kärjessä juoksemiseen, että se voi vaikka tärpätä tänään. 8. ja 9. joukkue myöskin väliaikaa Turun Metsänkävijät 10.09 kärjestä ja Farun Tiisvilde edelleen hienosti mukana kärkikymmenikössä ero kärkeen 11 minuuttia 12 sekuntia. Ja sitten puhaltaa tutunlaisesti Fabian Ebersold. Hän on tuollainen voimakas juoksija. Monellakin tavalla hengitysäänet ovat kuuluvat ja siinä on tuollaista aggressiivista otetta. Ei ole tänään ankkuri. Hänkin ehkä valmistautuu tuonne sprintti MM-kisoihin ja toisaalta Ebersoldilla ei ole nyt mitään tykkiankkurivetoja ollut sitten sen vuoden 2023 Tiumilla, jolloin Pyrintö sijoittui 2.
tänään vastuu kantaa sitten nuorempi tsekkisuunnistaja Jakub Chalupski tuolla 7. osuudella. Kyllä Ebersodilla on kovat tavoitteet tietysti sprintti MM-kilpailuissa ja voi olla sekin osa syynä siihen, että hän ei täällä ankkurina nyt juokse ja ei ole kyllä maastosuunnistusharjoituksia tehnyt oikeastaan ollenkaan Tiumilan jälkeen ja tullut suoraan St. Moritzista korkean paikan leiriltä perjantaina tänne maisemiin. Eli on siinä ollut muita kiireitä vähän sen Jukola valmistautumisen sijasta. Ja kärki 7,1 kilometriin. Helsingin suunnistajat jatkaa ykköspaikalla. Mutta kuinka lähellä ovat sitten taka-ajajat? Edellisellä pisteellä IFK Göteborg oli 59 sekuntia, Nydalens 1.08. Kyllä me otamme kaikki sekunnit vain mitä annetaan tässä kohtaa, kun suomalaisjoukkueen menestystä toivomme. Aamulintujen laulua kuunnellessa jännitämme, koska sieltä ilmestyy kuviin joko sinivalkoinen IFK Göteborgin paita tai sitten Nydalen tuo viininpunainen väri, oslalaisjoukkue. Ja nyt on tuo aikaero täynnä, joka oli edellisellä pisteellä. Ja onko niin kuin kamera lähtee hakemaan, että siellä olisi nyt jotain pientä ohjelmanumeroa. Sieltä noustaan kallion takaa, punnerretaan virheen kautta ja onpas nyt ankala kohta. Ja molemmat tekevät tuohon pienen tuollaisen koukkauksen. Pienen virheen kautta tulee siinä. Nydales menetti tässä aikaa ehkä tällaisen parisenkymmentä sekuntia itse asiassa rasti ympyrässä. Ja Göteborg myös sieltä pääsee jo sitten taas siihen ihan vanaveteen. Nämä on kalliita sekunteja tietysti tässä vaiheessa. Mutta meille ne kelpaavat nuo sekunnit ja siitä loikitaan kiveltä toiselle. Ei paljon liukkaat jäkälät puristele ja siitä sinne harvennukseen sukelletaan. Ei halua päästää Filip Ossiansson myöskään nyt Håvard Sandstad Eismuun paitaa karkuun nyt kun se jälleen on näkyvissä. Ja sitten on inhottava väli. Helsingin suunnistajat näyttää olevan siellä keskellä jäätyneenä, eli GPS on sinne pysähtynyt. Helsingin suunnistajat ei ole pysähtynyt, mutta yhteys on hieman pätkinyt tuossa kohtaa, mutta nähtävästi on ollut aika suoralla reitillä. Onko mahdollista, että tuota lähdettäisiin kiertämään? Nyt se nähdään. Kyllä, Nydalen ja Göteborg. Vasen kierto. Ja nyt pitäisi sitten Matthew Peräänin tuo kivi tuolta notkosta vielä löytää ja näin se tapahtuu. 14 rasti tällä hieman vajaan 12 kilometrin osuudella ja edellisellä väliaikapisteellä tosiaan tuo kuvassa näkyvä 1.38 oli eroa taka-ajajia, jotka tulevat tuolta isomman kierron kautta. Ja nyt me emme voi muuta kuin käytännössä tuosta vähän silmämääräisesti arvioida sitä, että miten tuon aikaeron kehittyminen menee. Samalla sitten tänne 7,1 kilometriin odottamaan seuraavia, eli Stura Tuunaa. Ja ei se nyt lähde se Stura Tuunan kiri kyllä täältä millään. Ei se millään nyt oikein meinaa käynnistyä ja voi olla, että matka sitten loppuu Henrik Johannessonin osalta kesken. Että se saattaa olla niin, että Stura Tuunan ote tämän vuoden Jukolan viesti voittotaistelusta on nyt kirpoamassa. Se on nyt jo 4 alkava se aikaero, sitä on tullut minuutti 16 sekuntia lisää. Ja sinne pudottelee Burlengeläisseuran viestinviejä, mutta tällä hetkellä käyrä on hieman alaspäin.
Ja katsopas nyt, siellä tehdään vielä virhettä. Ensin kierrettiin tietä pitkin, mutta ollaan tasoa liian alhaalla. Nydalen korjaa nopeammin, mutta tämä on jälleen kaikki hyvää Matti Peräänille ja Helsingin suunnistajille. Meillä oli tuossa lähetyksen alussa juttua keihäänheiton menneisyydestä ja Lassi Etelätalosta, niin nyt Joni Karvinen, sinäkin 80 heittäjänä, ymmärtääkseni ensimmäistä kertaa Jukolan viestissä Lassin tavoin. Kyllä joo, Lassi sai huiputettua meidät mukaan ja nyt sitä sitten on meidän ekaa kertaa vedetty Jukola. Ihan hieno kokemus kyllä. No kerrohan, minkälainen kokemus se oli? No siis tosi hieno kokemus sillä tavalla, että tietysti suunnistajia tuntee sillä tavalla urheilujoukossa, Elias Kuukka ja kumppaneet Santeri Silvennoista muuta, niin silloin tuli juteltua paljon suunnistamisesta ja siitä, että kuinka rankka laji on, mutta kyllä tämä niinku tietyllä tavalla hieno niinku kulttuurillinen tapahtuma on sillä tavalla, että yhteisöllisyyttä kyllä me tässä oli mukavasti, että oli kyllä positiivinen yllätys. Miten se yhteisöllisyys näkyi siellä metsässä? No kyllä se täytyy sanoa, että sillä tavalla, että tuli kyllä kyseltyä vähän, että missä sitä ollaan. Nykäsen sanoi, että missä me ollaan, onko mäkin siellä, niin sillä tavalla tuli vielä toimittua. No mut hei, rastit löytyi. No löytyi kyllä joo, että positiivinen juttu sinänsä. Että eikä hirveästi semmosia niinku turhia pummeja niin sanotusti tullut, että ihan positiivisesti tyytyväinen tähän suoritukseen. No nyt sä oot lähettänyt sen Lassin sitten matkaan, niin annoitko jotain vinkkejä? No sanoin vaan, että yritän nyt kovempaa vetää, että pikkasen pentäskaappaa ainahan meillä on, mutta ihan sellainen tavalla pilkäs silmäkulmassa sanoi, että ei muuta kannata palaa ja ota kaikki irti mitä saat. Kiitos. Kiitos paljon. Joni Karvinen vaihtoi siellä 1505. Aikaa kului 2.34 ja nyt kun Lassi on siellä ollut matkassa 2,8 kilometriä, niin kohisten sijoitus nousee. Nyt ollaan jo 1428. Siinä jo nähtiin, kuinka Helsingin suunnistajat kävi tuolla seuraavalla väliaikarastilla. Ja tänne odotetaan nyt seuraavaksi sitten ikallisten nousevaa voimaa sekä KV:tä. Edellisen kerran ero oli 6 minuuttia. 4,7 ja nyt tämä 7,1 sitten odottaa näitä viestin viejiä. Ja vilahtiko siellä joku numeroliivi vai oliko siellä haamuja? Tokihan tämän vuoden Jukolan viestiin yksittäiset seurat ovat Siinä voineet myöskin KV. erikseen tilata itselleen numeroliivit. Siinä on KV. Ja kyllä se Daniel Vandas oli 7.31 ja missä nyt on sitten Tuomas Kotro. Sieltä mäkeä pudottelee hetken kuluttua, jos vain löytää oikea väylä, mistä tulla. Sieltä niin, vähän vasta palloon. Nyt on pikkusen raivattava tilaa. Oikeapuolinen liikenne toimii ja näin on Tuomas lipulla. 7.58. Ja 2 minuuttia seuraavalla pisteellä Helsingin suunnistajien Nydalenin ero ja IFK Göteborg siinä myöskin. Se virhe maksoi jonkun verran ja siihen tuli se parikymmentä sekuntia lisää. No niin, ja siinä se on. Ehkä tuo Peräänin toteutus vihreän yli nyt ei ollut mikään huippuhyvä. Ei, mutta sitten Nydalenin tuommoinen puolen minuutin pummi ehkä tuo rastille, niin se nyt sitten käänsi osat kuitenkin näin päin ja 2 minuuttia Helsingin suunnistajien etumatka. Se on semmoinen, että jos se olisi vaihdossa vastaava, niin ettei Tuomas Heikkilän tarvitsisi kyllä ihan alkumatkasta ainakaan taakseen vilkuilla, että aika rauhassa saa kuitenkin sitten lähteä. Toki on 16 kilometrin ankkuri, jos olisi paljon voi siinä tapahtua, ei kuulutella kirkossa. Tässä tulee MS Parman Jyrken Joonas 7. Pikkuhiljaa se kuitenkin se ero sinne kärkeen kasvaa aina näiden väliaikapisteiden välillä. Se on oikeastaan sama teema. Stura Tuunasta lähtien KV, Nouski ja Parma, kaikki jäävät koko ajan lisää. Kyllä se näin on ja se on hyvin tyypillistä kyllä Jukolan viestissä tässä kohtaa, kun
osuudet vähenee, niin miehet kovenee. Ja niin kuin tuossa seinän takana radion asiantuntijana toimiva Tero Föhr on linjannut, että kyllä pisimmille osuuksien laitetaan ne parhaimmat miehet. Ja nyt Stura Tuuna 3.33, eli on puoli minuuttia nyt pystynyt Johannesson tässä kohtaa sitten ottamaan kiinni. Onko tullut vähän sujuvammin sitten tuon väliin verrattuna vaikkapa Peräänin ja ennen kaikkea tietysti sitten tuohon Nydalin Göteborgin kaksikkoon. No niin, ja sitten sukelletaan siellä. Kyllä nuo nastarit pitävät sellaista ääntä, että siellä melkein joka askeleen alla tuollainen kivenpinta on. Siitä samalla vähän kuoriutuu, niin kuin Janne Salmi tuolla studiossa sanoi, niin kun ne uratkin sinne syntyvät, niin ne kivet sieltä pyörähtävät ja jauhautuvat esiin. Joo, ja kyllähän sen näkee askeleestakin Peräänillä, että se koko ajan vähän muljuu tuo jalkaterä. Nyt hän joutui tuossa hyppäämään isolta uralta sivuun, löysi pikkusen toista uraa, mikä menee tonne kuusikkoon. Tässä toi vaakanäkyvyys on aika heikko, mutta hyvä tempo edelleen miehellä päälle. Hyvin määrätietoisesti menee, ei anna se häiritä, vaikka eestä ei hirveästi kohteita näkyisi. Luottaa itteensä, luottaa kompassiinsa ja menee suoraan. Ja me toivomme, että se kantaa nyt tämän osuuden loppuun saakka niin, että sitä eroa olisi mieluummin se parisen minuuttia kuin alle minuutti. 8. joukkuetta odotetaan ja se on Turun Metsäkävijät ja Ruslan Glebov, mies, joka on myöskin kärsinyt vähän vaikeuksista, loukkaantumisista ja vasta tuossa kevään viimeisessä kotimaisen viestiliigan osakilpailussa oli sitten tummen viivalla mukana joukkueessa. Parhaimmillaan on aivan huippukova tekijä, taitava suunnistaja, mutta nyt on ollut vähän sellainen alavireinen vaihe. 11.27 on nyt ero kärkeen. Tässä vaiheessa hän on osuuden toisiksi hitain. Yrke Joonas on 17 sekuntia ollut vielä hitaampi tässä kohtaa. Mutta vertailukohta on tietysti raju. Kärjessä menevä Perään on ollut nopein. Ja Farum Tiisvilde. Aivan käsittämättömän hyvää työtä. Sefa Favae edelleen. Nyt 12.01 ja on itse asiassa jopa nopeampi kuin ikaisten nousea voima Tuomas Kotro tässä vaiheessa osuudella, kun 7 kilometriä on takana. Huikea hienoa työtä edelleen Farum Tiisville. Siinä tulee Tampereen Pyrinnö Fabian Ebersol. Ja hänellä on hyvä vauhti tosiaan päällä tässä vaiheessa kolmanneksi nopea tällä osuudella. Ja tuo Uuden-Seelannin mies tosiaan syntynyt vuonna 2004. Ja samoin kuin Felix Hunt, niin mukana tuolla maailmancupin jälkimmäisellä kiertueella tänä keväänä. Sefa Fava nuorten MM-mitalisti muun muassa tuolta 2024 Tsekin pitkältä matkalta, eli aivan urasta kaverista. Tässä ei ole kyse, juoksi viime vuonna myös Kuopiossa noita maailmanmestaruuskilpailuissa. Oli muun muassa pitkällä matkalla 22. ja keskimatkan finaalissa 30. Eli kyllä jonkun verran on kokemusta myös näistä pohjoismaista maastoista, eikä nyt välttämättä ihmekään, että pystyy tässä kuitenkin aika hyvää suoritukseen 6. osuudella. 9,3 saatiin sitten jo Helsingin suunnistajat ja Mathieu Perään. Sehän lupaa hyvää siinä mielessä, että tässä ollaan nyt jo 2 väliaikapisteellä hieman yhtä aikaa tai jopa 3 nyt KV tuonne 8,1, 7,22 kärjen takana. Tuolla toisella väliaikarastilla nyt käynyt 30 joukkuetta, eli kyllähän erot repeävät. Ja me siirrymme sitten seuraamaan jo pikkuhiljaa tuota tilannetta tälle 9,3 kilometrin rastille, että miten sieltä taka-ajajat nyt tulevat. Vieläkö on Peräänin vauhti pitänyt
näimme hänestä tuota juoksukuvaa siellä vähän tiheämmässä maaston osassa. Tämä makasiinirasti on sitten jo huomattavasti aukeamassa paikassa oleva kivi. Siellä vähän yhteistyötä taustalla tehtiin ja tässä tulee Ikallisten nouseva voima. Tuomas Kotro sekä Parman Jürgen Joonas. No niin, ja tämä on nyt se 4. piste, eli nyt on Koski alkaa menettää nyt otetta KV:hen ja MS Parma vastaavasti on sitten hyökännyt siihen kintereille ja tällä asetelmalla jos tullaan, niin Eetu Savolainen ja Aksel Ruohola lähtevät sitten yhtä matkaa tuonne ankkuriosuuteen. Sitten IFK Göteborg, eli nyt on vaihteeksi jälleen Ossias on tuolla edellä 1.56. Käytännössä aikalla sama, 13 sekuntia hän on saanut kiinni, mutta vastaavasti sitten... H-Mu on ehkä muutama sekunnin sitten taas jäänyt. Kyllä, H-Mu on jäänyt aikalla saman verran, 2.18, eli se on 15 sekuntia nyt kasvanut se ero. Eli tilanne on käytännössä entisellään. Ja mitä pidemmälle tämä tilanne jatkuu, sen parempi Helsingin suunnistajien kannalta. Ja mitä tekee sitten Henrik Johannesson? Edellinen väliaikapisteiden väli oli hyvä. Eli 3.33 oli tuossa 4. väliaikarastilla 8,1 kilometrin kohdalla Vainio rastilla. Ja nyt kuuluu hengitys. Rytmikäs sellainen ja sieltä tullaan. Kyllä, nyt on hyvä vaihe Johannessonilla päällä, koska hän ottaa jälleen parikymmentä sekuntia pois. 3.09. No niin, ja sitten kartta kuvaa. Aika inhottavan näköinen paikka. Onko siinä minkälaiset eväät, mitä kautta lähdetään ottamaan rastia 21? Uskoisin, että kuitenkin aika suoraan sieltä kannattaa tulla ja vähän ehkä noita... Tuossa on tommonen aika tasainen alue ennen ojan ylitystä, että pitäisikö siinä sitten joku vähän ojaa tukeutua. Ojan varrella toki kuusikkoa varmastikin, ettei se mihinkään paista. Uskon, että suoraan perään tässä tulee ja tuolla oli tommonen kuitenkin aika selkeä suo. Parisataa metriä ennen rastia, niin sen kautta ja sitten taas rasti takana taisi olla semmoinen oikein iso kivi, ne joskus paistaa täällä aika kauasti, sitä kautta voi ehkä peilata. Toki tästä kartalta me ei nähdä, että minkälainen kasvillisuus tuossa rastin ympäristössä on, että kuinka tiheää metsää se on, mutta kyllä huippusuunnistajat tämän aika suoraan tulee. Turun metsäkävijät kävi myöskin tuossa 8,1 kilometrin kohdalla. Ruslan Klepov 11.30 on nyt aikaero. Ja heillä ankkurina Udi Supitis. Perään tulee nyt tuohon ojille ja saa siitä ainakin aika tarkan tiedon, missä hän on. Ja oletettavasti kuljettelee sitten siitä ojanvierusta. Tässä Ebersold ja Favre on nyt kahdesta. Eivätkä ole enää kuin 40 sekuntia Klepovin takana. Ebersoldilla hyvää osuutta kyllä tähän mennessä. Siinä on jo vähän pistetty tavaramerkkinä hartiat kyyryyn ja silloin mennään kovaa. 2 sekuntia ainoastaan Mäty perään ja hitaampi tähän mennessä, kun 3 varttia on tätä osuutta juostu tuohon 8,1 kilometriin. Aika tuolta tyhjän päältä nyt on Mäty perään lähestymässä tuota rastia 21. Katsotaan, mutta tekee sitä kyllä nähdäkseni kylmän viileästi. Niin kuin uskotaan siihen, että tämä on kylmän viileä toteutusta. Ja niin kauan kuin tuo GPS-jälki se pysyy pitkänä ja tuon
Tuossa vähän tuommoista avoimempaa suota kuitenkin rastiympyrän reunalla on, että jos hän sen näkee, niin sitä kautta se rasti varmasti saa kyllä otettua. Tässä tulee Kalevan rasti on kivunnut odotetusti sieltä synkän yön jälkeen nyt sitten tähän 10 sakin kamppailuun. Ei se toki joukkuetta varmasti tyydytä nämä sijat missä ollaan, mutta ammattimiehet tekee sen mitä on tehtävissä ja Tomas Grivda tekee hyvää osuutta tässä. Ja onhan siinä tällä hetkellä kuitenkin sijaan 8 vielä ihan hyvät mahdollisuudet. Kyllä se sieltä ammattimiehen ottein löytyy myöskin Mäty Perääniltä tuo pieni kivi näiden soistuvien keskeltä ja sitten aletaan pikkuhiljaa kiihdyttelemään jo kohti Kiitoradan päätyä ja Ahon rastia. Kalevan rastin osalta vielä todettakoon, että taisi olla niin, että Santeri Silvennoinen 4. osuudella oli toiseksi nopein, Santeri Kirjavainen 5. osuuden nopein ja nyt Tomas Grivda pitää nopeinta vauhtia tässä 6. osuudella. Eli tämä, kun päivä on valjennut, niin vauhti on kasvanut, mutta mikään ei tietysti saa niitä tehtyjä virheitä pois sieltä yöltä ja tästä syystä joukkue on kuitenkin auttamatta kaukana voittotaistosta. Ja valitettavasti tuo on vähän turhan tuttu kaava Kalevan rastille. Välillä on ollut loukkaantumista, välillä sitten muuten fyysistä ongelmaa ja joskus sitten näitä virheitä. Ja se semmoinen täydellinen nalli, se on nyt jäänyt puuttumaan sitten ja se edellinen voitto on sieltä 2014 kyllä. Siinä UK Linne ja Luka Pase nyt siellä 12 numeronsa mukaisesti. Tai tuon edellisen pisteen sijoituksen mukaisesti edelleen. Linnehän viime vuonna tosiaan joutui keskeyttämään jo aloitusosuudella. Silloin aloittaja nilkka meni niin pahasti ympäri, että yksi suurimmista ennakkosuosikeista ei päässyt oikeastaan alkua pidemmälle ja se oli varmasti iso pettymys. No niin, ja sitten ollaan jo seuraavalla rastilla. Tässä Matthew Perään alkaa jo pikkuhiljaa lähestyä näitä lentokenttäalueen tasankoja. Eli kovin pitkästi ei tästä enää vaihtoonkaan ole matkaa. Tahtoiko tuo olla nyt se? Ei, kyllä hän tulee sieltä. Siinä varmaankin rastipisteenä joku yksinäinen kivi kyllä. Tasaisella alueella, jossa on kiviä. Ja sen verran kuitenkin tuota aluskasvillisuutta aina, että kun täällä nämä kivetkin ovat kohtuullisen matalia ja kartoittaja on pitänyt aika tiukkaa linjaa siitä, että se tietty korkeus pitää olla ja jos ei se täyty, niin sitten sitä kiveä ei kartalle merkitä, vaikka se olisi yksinäinen ja hyvin lähellä sitä minimikorkeutta. Tiukkaa on tämä isku. Kyllä siinä juoksukamera on ja tämä taisi itse asiassa tulla juurikin 121 rastilta lähtien tuo kuva. Kyllä. Ja sieltä ollaan jo lähestymässä sitten tätä Kiitotien päätä, Ahon rasti. Ja kyllä on ollut hieno osuus tämäkin Helsingin suunnistajille. Mäty Perään siirtyi heti alussa kärkipaikalle ja on pikkuhiljaa ensin kasvattanut tuota eroa ja nyt pystynyt turvaamaan sitä niin, että se edellisessä väliaikapisteessä on noin paria minuuttia. Siinä nähdään, se oli ennen tätä Ahon rastia. 1.57 IFK Göteborgiin, 2.18 Nydaleniin ja yli 3 minuuttia Stora Tunaan. Ja siinä on Filip Ossiasson. Pääsemme katsomaan hänen lähestymistään nyt tuolle kivirastille. Ja ollaanko nyt oikeassa kurssissa? Paisteleeko se kivi siellä vähän taustalla? No se jäi tällä kertaa sieltä näkemättä, kun me siirrymme ilmakuvista katsomaan, miten ranskalaissuunnistaja virittelee vielä loppukirjaa. 28-vuotias Mäty Perään
on näitä Saint-Étienne'n miehiä, joka on sitä Ranskan suunnistusaluetta nuorten maailmanmestaruuskisoista hopeaa vuodelta 18 ja EM-kisojen 8. vuodelta 2022. Ja täällä ovat taka-ajajat. Kyllä siinä yritystä on Edgemulla ja haluaa ajaa vielä Ossianssonin etumatkan kiinni. Ja missä vaiheessa sieltä nämä tulevat näkyviin. Me voimme kyllä hyvin vielä vähän viivästyttää, ei ole mikään kiire. 1,5 minuuttia tässä kohtaa kellossa. Sieltä. Se on sitä samaa luokkaa kuin se oli IFK Göteborgilla edellisellä pisteellä. Se on 5 sekuntia pienempi. Tämä on hyvä tilanne. Tasaisesti ovat kyllä miehet tulleet tätä viimeistä sektoria. Peräänillä jäljellä nyt vielä tuonne kivelle tulo. Ja minkälaisen valinnan hän sitten tuohon teki. Tuli ehkä hieman enemmän tuolta meistä katsottuna oikealta tuon lopun, mutta todennäköisesti aivan sulava toteutus. Ja siitä sitten viitoitukselle. Nyt ei tarvitse enää säästellä. Kaikki sekunnit talteen, mitä vaan voi Tuomas Heikkilälle ottaa. Heikkilä nieli karvasta kalkkia Tiumilan ankkuriosuudella silloin Miika Kirmulaa vastaan. Pitkään miehet juoksivat yhdessä, mutta lopulta joensuulaisjoukkue oli vahvempi ja kyllä se hieman syletti Tuomas Heikkilä. Nyt hän saa uuden mahdollisuuden ja hän lähtee kärkipaikalla. 1000 taalan paikka, niin kuin sanotaan Tuomas Heikkilällä. Nyt on turvallinen johtoasema parisen minuuttia. Toki tiedossa on ketä sieltä takaa lähtee tai kuka sieltä takaa lähtee. Mutta joka tapauksessa Heikkilä saa lähteä aika rauhallisesti tässä liikkeelle ja löytää sen oman rytminsä heti tuossa alussa hyvään suunnistukseen. Niin sehän voi olla aika nautinnollinenkin tämmönen aamun 16 kilsanen tähän sunnuntai-aamuun. Ei nyt parempaa lähtöpaikkaa oikein voi mies toivoa, että nyt saa sitten näyttää joukkueen puolesta. Ja on rauhallisen näköinen. Tuomas Heikkilä on tuollainen hillitty herrasmies, aina hyväkäytöksinen ja tuollainen on miellyttävä persoona ja ei tuossa nyt ainakaan näkynyt sellaista hermostuneisuutta, vaikka varmasti totta kai, niin kuin Janne Salmikin sanoi tuossa studio-osuudessa, että kyllä aina jännitti. Mutta se, että ulospäin se ei ainakaan näytä. Ja siitä pieni hymy vielä, kun perään tuo tuon kartan. Ja sinne lähtee Tuomas Heikkilä. Viimeinen osuus. 16 kilometriä matkaa tämän vuoden Jukolan viestin maaliin. Ja perään hän tuulettaa ansaitusti. Katselee sinne vähän, että mikäs täällä on tilanne. Ja pari puhallusta ja sitten ei muuta kuin Niinalle sinne haastatteluun hetken päästä. Ja kyllä Edgemu lyö kaiken peliin tässä lopussa. Ja on ottanut vielä sekunteja kyllä pois tässä lopun alueella. Niin. Mielestäni nimittäin perään tuli vähän erikoista suunnasta siihen viimeiselle rastille. Sieltä metsän laidasta suorempi linja on tähän mennessä osoittautunut nopeammin. Saattaa olla, että tämä on jälleen aamuutuisten silmien ihmettelyä. Mutta näin se on, että 1:30 se ero sitten kuitenkin siitä supistui. Se oli jo enemmän. Eli loppuun saakka pitää suunnistaa. Eli parikymmentä sekuntia siitä suli tuossa lopussa. Ja siinä on Erik Langedal Breivik. Maailmanmestari, Euroopan mestari. Viimeisimpänä Sprint maailmancupin knockout-sprintin voittaja tuosta parin viikon takaa. Eli kaikki matkat taittuu. Ja silloin ratkaisi omalla reitinvalinnallaan tuon eräfinaalin ja siinä suomalaisetkin olivat sitten lopulta vastaan tulijoita. Siinä Edgemu tuo viestin ja Breivik matkaan. Mathieu Perrin, félicitations, c'était très bien fait. Vous êtes content? Ouais, super content. C'était vraiment une bonne course. Je suis parti fort et j'ai eu un peu du mal sur la partie du milieu.
Et après, sur la fin, j'ai eu un peu de motivation en plus, donc c'est allé un peu mieux. Mais très bonne course, je suis vraiment content. Et maintenant, Tuomas Heikkilä est parti et Erik Langendal-Breivik presque 2 minutes après lui. Qu'est-ce que tu penses de cette situation? C'est un terrain qui convient très bien à Tuomas Tumpi. Donc je pense que on a des bonnes chances. Maintenant, Tuomas, il sait ce qu'il a à faire. Donc voilà, trouver les postes et puis aller vite sur les chemins. Et pourquoi c'est meilleur pour Tuomas que Erik? Je pense que c'est plat avec pas mal de chemins. Et là, il y a beaucoup de chemins de Jukola, de traces. Donc non, je pense qu'on a des bonnes chances. Mais voilà, c'est dans la tête que ça va se passer. D'accord, on verra ce qui va passer. Merci beaucoup, Mathieu. Merci. Eli Mathieu Perään kertoi tässä, että joo, hän voi olla tosiaan tyytyväinen oman suorituksensa. Toki alussa oli vähän haparointia ja ennen kaikkea vähän siellä puolivälissä, mutta silti hymy on herkässä miehellä, kuten huomataan. Tuo melkein 2 minuuttia etumatkaa Tuomas Heikkilälle Erik Langendal-Breivikiin, niin hän uskoo, että se riittää. Hän on nimittäin sitä mieltä, että tämä on tumpin maasto, täällä on tasasta, täällä on niitä teitä, joita voi hyödyntää. Ja siinä on tavallaan se etu, joka tässä maastossa on Tuomas Heikkilän puolella. Ja niinpä hän tässä nyt tietysti odottaa ja toivoo, että voitto sieltä tulee. Loistava juoksu siis Matthew Perääniltä ja petasi kyllä hyvät asemat Tuomas Heikkilälle. Tässä saatiin haastatteluaikana 4. vaihtoon Stora Tuna Henrik Johannesson 2.53 kärjen jälkeen ja ankkurina heillä siis Viktor Svensk. Ehkä me voidaan vielä ajatella, että Stora Tuna on kuitenkin mukana tässä kamppailussa. Siinä nyt Heikkilä lähtee sitten ensimmäisenä Langendal-Breivik jahtaa. Se on ehkä se kaksinkamppailu, mitä tässä eniten ankkuriosuudelle odotetaan. Näin se on. Ja mikä on sitten Viktor Svenskin mörkö selässä sieltä Tiiumiilan eksymisestä, kun hän ajautui ulos kartalta ja teki aivan fataalin pummin ja virheen ja pudotti silloin Stora Tunan sitten tuosta kärkikamppailusta. Toki hänellä on kokemusta myös Jukolan viestin voittoankkuroinnista Mynämäestä vuodelta 2022. KV on kiilaamassa jälleen kerran 6 parhaan joukkoon. Katsotaan riittääkö sitten Kenni Kivikkaalla vielä vauhti tuossa ankkuriosuudella. Ja kuinka lähellä ovat uhkaajat. Tuolla 5. väliaikarastillahan Jürgen Jonas oli tuollaisen minuutti 47 jäljessä ja Tuomas Kotraikaisten nouseva voima sitten vielä puolisen minuuttia enemmän. Kotrolla ehkä hieman ollut nyt tuossa suunta alaspäin. Mutta jäämme odottamaan sitten mihin tuo aikaero asettuu, kun sieltä KV pikkuhiljaa lähestyy viimeistä rastia. Tässä myöskin Nouski kuvissa. Tässä kyllä unihiekat lähtee silmistä pöllyämään poispäin, jos niitä ikinä edes on vielä ehtinyt kukaan tänne päin heitellä. Otetaan lyhyesti täältä studiosta Aleksi Niemeltä asiantuntijalta kommentit. Aika herkullisista asetelmista päästään lähteä jännittämään tätä ankkuriosuutta. Kyllä nyt on kaikkien aikojen paikka ottaa pitkästä aikaa suomalaisvoittoa. Kyllä nyt olisi Tuomas Heikkilällä se paikka laukoon maaliin, että on herkullinen tilanne, mutta ankkuriosuus, viestin pisin osuus ja 15,9 kilometriä ja miltein 1,5 tuntia ajallisesti, niin se on pitkä matka ja on kutkuttava tilanne. Pidetään kaikki peukut pystyssä, mutta sieltä tulee kyllä kovia kavereita myöskin takaa. Että eritoten Erik Langendal-Breivik ja sitten Viktor Svensk, he haluan nostaa, että ne on kovia juoksijoita ja on ollut kovassa iskussa tänä keväänä. Mutta mä toivon, että Tuomas saisi nyt tosi hyvän ja sujuvan alun tälle suorituksen alkuun heti. Eli oma rytmi ja oma suoritus, niin sitten tulisi viesti Suomeen.
No Tuomaksen juoksu se on kulkenut erittäin hyvin, kun katsotaan yleisurheilukenttiäkin tänä kesänä siellä 5 tonnilla huimaa vauhtia, että kestävyyttä miehellä ainakin riittää. Tosiaan päivä on valjennut tänne näin. Tuomas on nähnyt niitä kuvia tästä maastosta paljonkin. Siellä on aika hyvää pätkää. Uskotko, että hän hyödyntää niitä nimenomaan tähän vahvaan juoksuun? Kyllä varmasti uskon, että se on Helsingin suunnistajaleirissä niin kuin tosi tarkkaan käyty läpi nämä, että missä ura menee ja miten kannattaa suunnistaa, että millaisia nämä tiheiköt oli. Ja, että sitä niin kuin suunnistusteknistä asiaa on kyllä varmasti käyty läpi. Ja en usko, että niin kuin Tumpilla on mitään kysymysmerkkejä, että miten tuolla pitää suunnistaa, vaan ajatus on se, että saadaan se oma rytmi siihen suoritukseen ja hyvä alku siihen. Niin sitten hän osaa kyllä sen homman sen jälkeen ja kuntoa riittää, niin kuin mainitsit. Niin tosiaan reilu 1,5 minuuttia oli ero tuossa vaihtopisteellä. Se on toisaalta upea paikka päästä tuollaisessa johtoasemassa, mutta onko se myös jollain tavalla haasteellinen? Että onko se sille taka-ajajalle kuitenkin ehkä pikkasen henkisesti helpompi paikka, kun lähtee tavoittelemaan jonkun selkää? No omasta mielestä kyllä. Ehdottomasti on helpompi jahdata kuin olla jahdattavana. Että nälkäinen susi juoksee aina kovempaa. Että mutta Tumppi on kokenut urheilija, niin mä uskon, että hän pystyy niinku hallitsemaan ton tilanteen myöskin tuossa hetkessä. Ja heilläkin niinku paljon kokemusta nyt HSN niinku kärkikamppailusta viestistä toiseen oikeastaan ollut siinä, niin ei ole ensimmäinen kerta nyt, että toivotaan, että nyt niinku olisi se hetki. Joo, ei muuta kuin chatissa kivaa tsemppaamaan nyt Tumppia oikein urakalla Yle Areenan kautta. Voi siis osallistua tähän lähetyksen tekoon, lähettää chattiin omia viestejä ja tsemppejä. Ja eiköhän siirretä taas selostamon pojille suunvuoro. No niin, ja pojat ottavat tästä kyllä kiinni. Näinhän se on, että takaajan asema on monesti hieman helpompi. Stora Tuunalla usein asetelma on ollut niin päin, että kun se etumatka on niin reilu ankkuriosuuden lähdettäessä, että siinä on uskaltanut tehdä sitä omaa suoritusta aika rennostikin. Mutta toivomme toki, että Helsingin suunnista Tuomas Heikkilä, jolla on nyt kuitenkin jo kokemusta siitä suurviesti-ankkuroinnista ja voittokamppailusta, niin on riittävän kylmäpäinen ja malttaa tehdä sitä omaa työtä. Tässä saadaan myöskin hyvä parivaljakko nyt sitten ankkuriosuudelle, vajaat 10 minuuttia kärjen takaa. Eli MS Parma, Akseli Ruohola, Ikallisten nousua voima Eetu Savolainen. Eli Kotrolta vielä loppuu tärkeä venyminen, että sai tuohon Parman selkään ajettua itsensä kiinni ja näin nämä suomalaisankkurit sitten yhtä matkaa tuonne viimeiselle osuudelle. Okay. Daniel Vandas, okay. Kove is in 5th place, okay. There's many minutes where the number 1, 2 and 3 are going, but can you be happy? Yeah, we are happy as a team, I think. We are getting like some steps forward, and I would say that the 5th position at the moment is like pretty good. The guys ahead of me made like amazing job, and still we have one more leg to go, and still I think that many things can happen. But when you came here to the change, you looked like you really gave all in Kotka Forest. I did, especially like the last 1.5K, because it was mostly road running. But yeah, the terrain from the bulletin seems to be like quite easy, but the reality was kind of different, and also I started to be kind of nervous from the beginning, getting used to Jan Beckman's map. So kind of had a small problem, but overall, yeah, good luck, but could be much more better. Thank you very much. Yeah, thank you. Daniel Vandas oli siinä erittäin tyytyväinen, totta kai. Ja tuo 5. sija tällä hetkellä KV:lle, se on kyllä ehdottomasti yläkanttiin heille, ja häntä edeltävät miehet tekivät hyvää työtä ja nyt sitten katsotaan mihin lopulta riittää. Ja tuohon loppuun totesin myöskin sen, että oli kyllä kaikkeensa antanut tuo viimeinen 1,5 kilometriä oli aika lailla juoksupainotteista ja ehkä se, että maasto piti olla tuollaista helppoa juoksuista, mutta ei se sitä sitten lopulta ollut.
Mutta kyllä KV:lta jälleen kerran huikeaa työtä. Siinä viimeisen osuuden väliaikapisteet ja niitähän riittää ja saamme jännitettävää kerrassaan paljon samalla kun vaihtoon saapuivat myöskin Tampereen Pyritö, Kalevan Rasti yhtä aikaa ja Turun Metsänkävijät siinä perässä, eli tämä suomalaiskolmikko. Ja se tarkoittaa sitä, että suomalaisia on tällä hetkellä 10 parhaan joukossa 7 kappaletta ja siitä me pidämme. Ja sitten Antti kiinni tähän ankkuriosuuden alkuun. Siinä nähtiin Tuomas Heikkilältä hieman haparoiva alku tuohon ykkösrastille ja takaa tulevat joukkueet saavutti noin puolisen minuuttia. Heikkilä edelleen kuitenkin yksin myös pienen mutkan kautta tuohon kolmosrastille ja nyt tunnelma alkaakin niin sanotusti tiivistyä ihan urakalla, eli nyt Nydalens on enää noin puolen minuutin päässä Helsingin suunnistajista ja toki IFK Göteborg ihan siinä vanavedessä. Siinä oli jälleen erittäin, voisiko sanoa, epätyypillisiä rasteja taas siihen nähden, mitä on aikaisemmilla osuuksilla nähty. Tuo maaston osa ja ratamestari on hyödyntänyt siinä hyvin, niin kuin tässäkin. Yhtäkkiä ollaan kankaalla ja siellä on vähän tuommoista soramonttumaisemaa, on vähän taimikkoa ja taas ei mene kauan, kun hyökätään tuonne kallioille ja sen jälkeen tyhjää suomaastoa ja se kyllä vaatii suunnistajalta adaptoitumista teknisesti ja hereillä oloa. Nyt ollaan varmaan fyysisesti tumpin ominaisemmalla alueella, kun pystytään pitämään hyvää vauhtia, kun pohja on hyvä ja korkeuserotkaan eivät ole kovin suuret. Nousuahan tällä viimeisellä osuudella on 220 metriä kokonaisnoususumma. Tämän yön läpi on ollut tuo 1090 metriä, mikä on Jukolaan tilastoja peilaten varsin alhainen määrä, lähes yhtä alhainen kuin 2 vuotta sitten Kauhavalla, kun olimme Pohjanmaan lakeuksilla. Siitä ensimmäinen väliaika 7. osuudelta 2,7 kilometriä ja näin tämä linja kajastelee jo seuraavat joukkueet tuolla. Näkyy vilahdusta. Ainakin 2 ja 2 niitä on. Siinä tulee Nydalens ja IFK Göteborg. Ja ero, katso. Se on enää puolisen minuuttia ja kyllä ja onhan tässä kovempi tempo. On siinä kovempi tempo. Siinä kovempi tempo. Mutta kyllä sanon, että Quentin Mulella on tänään kyllä aivan täysi päivätyö pysyä tuossa perässä ja olla myöskin tarkkana sitten, kun hajonta koittaa. Nimenomaan eri hajonta Erik Langenhaar Breivikin kanssa, niin siinä on kyllä iso riskin paikka. Ja Stora Tuna, minuutti. Aivan mahti alku Viktor Svenskiltä. Viktor on aloittanut kovan. Toki se on hänen ainoa vaihtoehtonsa. On aloittanut vielä 50 sekuntia äsken rastilla leimannutta kaksikkoa nopeammin ja melkein 2 minuuttia Tuomas Heikkilää nopeammin. Tästä voidaan saada kyllä kunnon kapina. Yksi huikeimmista ankkuriosuuksista moneen vuoteen. Mutta katsotaan nyt ensin rauhassa, miten tämä tilanne alkaa kehittymään, kun ensin on tästä vähän ajettu karstat pois tämän alkuosan merkeissä ja pelin henkihan muuttuu, kun päästään sitten tuonne Kalliomäelle tovi kuluttua. Kyllä siinä Mule varmaan polttelee ehkä eniten karstoja tällä hetkellä, tai siltä ainakin vaikuttaa. Niin, ja poltteleeko sitten tässä kohtaa niin korkea-oktaanista, että se alkaa vaikuttamaan siihen, että tämä kuitenkin tunti 23 minuuttia ihannealtaan laskettu osuus käy jossain kohtaa liian rajuksi. Mutta voitosta kamppaillaan ja ei silloin ole syytä antaa periksi. Heikkilä valitsee hieman erilaisen reitin tuohon kohti 6. rastia. Ja jälleen ehkä aavistuksen parempi on tuo Nydalen Göteborgin polkurinne valinta. Ja tuosta pitäisi sitten jo aika lailla suoraan kyllä hyökätä tuonne rastille Suonotkon yli. Omaa silmään vaikutti toi Nydalenin reitti sen verran
paljonkin paremmalta, että voi olla, että joukkueet kasaantuu jo seuraavalle rastille. Siinä Viktor Svens vähän muljautti jalkaa. Heikommalla koordinaatiolla varustettu olisi lyönyt reitänsä tuohon joko huurunkoon tai kiveen. Kyllä. Ja nyt muuten tapahtuu tämä kärjen kasaantuminen. Näin se on. Ei se sitten kovinkaan kauaa mennyt, kyllä. Se vaihtotilanne, se oli 1.30 lähtiessä ja nyt tämä pikkuisen haparoivan alun jälkeen, mikä Tuomas Heikkilällä tässä oli, niin sieltä hänen vasemmalta puoleltaan tuonne viereen hiipivät sekä Erik Langdal Breivik että Quentin Moulet. Ja siitä se sitten lähtee tämä peli jälleen uudelleen käyntiin ankkuriosuudella. Tuollainen pieni ristilenkki tehdään tässä, ei ole hajontaa. Mitä luulet, kuinka hyvin suunnistajat osaavat täällä nyt aistia sitten, missä kohtaa niitä hajontoja on? Pystytäänkö sitä peliä pelaamaan tässä Erik Talakin haastattelussa läpikäydyssä valmennusmallissa? No varmaankaan nämä, mitä tässä nyt tulee, sikäli kun juostaan sellaisia hajontoja, mitä on kuudennen osuuden kanssa on hajautettu, niin niitä ei tietenkään pysty seuraavan osuuden juoksijalle millään lailla vihjaamaan, mutta on varmasti annettu jotakin alueita täältä maastosta, missä on hyvä kulkusta ja on huono kulkusta ja tukkosta ja näin, että Tumppi varmaan toteuttaa kuitenkin sitä omaa pelikirjaansa aika vahvasti tällä osuudella. Niin kuin Aleksi Niemikin tuossa jo vähän viittasi haastattelussa, että varmasti hakee kyllä niin kuin sieltä niitä, ei vaan Matthew perään, että kyllä tulee varmaan hakemaan näitä juostavia reittejä ja tässä voi olla, että päästään vähän tietäkin juoksemaan ja totta kai Tumppi valitsee sellaiset reitin valinnat sitten itselleen edullisella tyylillä. Seuraatte Kotka-Jukolan ankkuriosuutta ja sen ensimmäiset kilometrit ovat nyt takana. Yön läpi ollaan tultu siihen pisteeseen, että suomalaiset ovat kyllä hyvin pelissä mukana tällä hetkellä. 10 parhaan joukossa on 7 suomalaisjoukkuetta, mutta valitettavasti juuri tällä hetkellä tuolla kärkipaikalla viilettää norjalainen Nydalens SK, mutta Helsingin suunnistajat ja Tuomas Heikkilä on hyvin nyt mukana tässä ja rauhoittaa varmasti tilanteen tuon alun jälkeen. Stura Tunan ero tällä hetkellä tuo 50 sekuntia. Tekeekö Stura Tuna siihen rastille pientä virhettä nyt rastille numero 7? Näyttäisikö siltä? Kyllä, siltä näyttäisi, jollei kohta käännä. Mutta palatakseni vielä tuohon, niin miten tämä tilanne nyt tästä nähdäkseni jatkossa kehittyy, niin kyllähän Breivik tulee olemaan nyt veturina tässä ja jos jotakin hajontaa tulee, niin varmasti siinä voi olla niitä ratkaisupaikkoja sitten, että niin kuin nähtiin Tiumilassakin, niin Tuomas Heikkilä tai Miika Kirmula käänsi se kaksinkamppailu edukseen nimenomaan siinä vaiheessa, kun tuli hajontaa ja Tuomas Heikkilä oli vähän turhan passiivisena siinä perässä eikä ollut tarpeeksi skarppina, niin uskon, että tänään on kyllä skarppina, mutta Langdal Breivikki tietää ne omat vahvuutensa ja se on nimenomaan tämä kovavauhtinen suunnistus yksin. Silloin pystyy kulkemaan kovempaa kuin muut. Kyllä tuossa perässä varmastikin tullaan. Ja kivikkoinen maasto on toinen, missä mä näkisin, että siellä Breivik on varmasti tänään vahvoilla. Ja sitähän me on nähty tässä lentokentältä länteen laskevan rinteen alapuolella aikamoista louhikkoa. Ja sinne kun joskus sitten tullaan, niin siellä varmaan myös sitten hän on fyysisestikin vahvoilla, mutta Heikkilällä ei pitäisi olla kyllä tällä hetkellä ainakaan hätäpäivää näillä putkipätkillä tulla tuossa mukana ja suunnitella mahdollisesti sitten niitä pidempien välien reitin valintoja siinä samalla. 4,2 kilometriä ja sieltä kärki saapuu järjestyksessä Breivik, Moulet, Heikkilä.
Pieni vilkaisu siinä norjalaisankkurilta sinne, että missä kilpakumppanit tulevat, ja eihän hänkään tietysti halua missään nimessä Viktor Svenskia tuohon enää mukaan. Svensk teki tuon pienen koukun siihen kivelle muutama rasti ennen tätä äskeistä väliaikarastia, ja katsotaan onko se aikaero sitten millainen tässä vaiheessa. Ja kyllä Erik Langdal Breivik on päättänyt kyllä, että tässä mennään alusta saakka lämätiskissä, ei jäädä yhtään kyllä odottelemaan eikä tarjota mitään vapaalippuja tähän kyytiin. Lähtiessähän ero oli 2.53. Ja ensimmäisellä väliaikapisteessä oli tasan minuutti ja se on nyt se 55 sekuntia. Kyllä Viktor Svensk pitää myöskin erittäin hyvää vauhtia. Sinne painuvat sitten miehet tuolle tievalinnalle ja katsotaan kohta millainen reitti siellä odottaa. Ja Antti voi myöskin tuosta hahmotella nyt vähän tuota aika mielenkiintoista hajontaa. Siinä on 10.11 ja sitten siinä on 10.11.12. Joo, ja tässä on kyllä hyvää reitinvalintaa tarjolla oikeastaan riippumatta siitä, mihin rastille mennään. Täällä on tämmöinen vasen, hyvin polkuvoittoinen reitti, jota oikeastaan pääsee näille molemmille 11 rasteille sekä tuonne että sitten myös tuonne. Mutta tässä on aika hyvä oikea valintakin mun silmään täältä kielletyn alueen kulman kautta taas tulle ja suoraviivaisesti sitten. Erityisesti ehkä käyttäisin tätä valintaa tonne rastille 11, tätä sinistä, ja sitten jos menee tonne E-rastille, niin sitten tuolta vasemmalta punaista pitkin. Savolainen ja Ruohola seuraavaksi sinne 2.7, 8.39. Oli Savolaisen ero ja Ruohola 8.45 ja Kenni Kivikaskin sinne 8.53. Hyvä avaus myös Savolaisella ja Ruoholalla tähän kohtaan. Ja nyt nähdään, että siellä on nyt hajonnat siten, että Heikkilä ja Breivik ovat menossa samalle. Quentin Mulella on eri rasti ja Stora Tuna Viktor Svensk, jolla on myös tuo sama F kuin IFK Göteborg, niin hän valitsee nyt tuolta oikealta puolelta tuon lähestymisen. Kiertää tuo kielletyn alueen pohjoispuolelta ja sitten tuo loppu näiden ojien yli. Joten nyt letkassa viimeisenä olevan miehen pitää olla kyllä todella tarkkana siinä vaiheessa, kun tämä tie iskutus ja polkuiskutus loppuu. Hänhän ei toki tiedä hajonnoista tuon taivaallista, mutta meillä on nyt se tieto. Jotenkin minulla on nyt vähän semmoinen kutina, että voi olla, että tässä Quentin Mulelle käy vielä ohraisesti, kun tuonne metsään mennään. Ainakin täytyy kammeta sinne omalle 11 rastille tänne F-hajonnalle, kun sitten taas Nydal ja Helsingin suunnistajat jatkaa tonne pidemmälle. Stora Tuna me nähdään tuolla tekemässä tätä oikeanpuoleista reitin valintaa. Se on aivan hyvä tonne F-rastille varmasti. Todellinen tilannehan me nähdään sitten vasta rastilla 13. Olisiko tuonne E-rastille jopa niin, että tuosta tuo sähkölinja sitten alle pientä polkua ja ihan linjaa myöden niin pitkälle, että tuo rinteen reuna tulee vastaan ja siitä sitten kaarto. Kyllä se varmaan hyvä valinta. Valinta oli sitä loppuosan kohdalta ja todella helppo suunnistuksellisesti. Siellä hyödynnetään nyt linjan pohjaa. Ilmeisesti siitä on sen verran juostu läpi, että siellä on jo sopiva ura. Siinä menee nyt jo muutkin kuin Bolehovskin jäljet. Lisää 2.7 saadaan Tapere Pyrintö, Jakub Zalupski ja hänen kanssaan yhdessä sitten Miika Kirmula.
Kirmula sai. No niin, sieltä tuli sellainen huuto, että Miikakin vilkaisi vähän taaksepäin, että mitäs nyt tapahtuu. Kyllä, ilon kautta on mukava suunnistaa näin sunnuntai-aamuna, kun kello on 5:05. Niin, olin sanomassa siinä vaiheessa, kun tämä Tarzan ilmestyi kuviin, että Kirmula sai tuon Tiiumilan voiton myötä nyt sitten ikään kuin myös sen paineen ravistettua harteiltaan, että se Suurviestin voittoankkurointi on nyt plakkarissa. Mitä luulet, onko se tuonut hänelle myöskin hieman rentoutta sitten tekemiseen ajatellen näitä viestejä? No kyllä varmasti tietysti kun kerran sen hoidat, niin tiedät pystyväsi sen hoitamaan, että varmastikin tietyllä tapaa kuitenkin kun tuossa aamuyöstä heräilee ja huomaa, että tänään ei nyt ole se päivä kun taistellaan Jukolan viestivoitosta, niin se on tietysti ankkurille semmoinen asia, mikä pitää siinä aika nopeasti käsitellä läpi ja todeta, että sitten hoidetaan vaan se tontti, mikä on hoidettavissa. Kirmula nyt tuossa Shalupskin kanssa taittaa sitten peistä nähdäkseni sijasta 8 ja oikein paljon ylemmäs ei tässä viestissä nyt sitten näillä joukkueilla ole tänään mahdollisuuksia. Näin se on. Siinä on kuitenkin eroa sitten Savolainen, Ruohola, Kivikas porukkaan tuollainen 4 minuuttia ja ainakin Savolaisen ja Ruoholan vire on varmasti semmoinen, että ei normaalina päivänä tuollaista eroa pysty edes Kirmula ajamaan kiinni. Ja kyllä ja nähdäkseni Miikalla joku virhekin tässä alkumatkassa on tullut, koska hän on kuitenkin ollut nopeinta yli 2 minuuttia hitaampi tähän väliaikaan, ettei se kuntotekijöillä se ei varsinaisesti selity. Turun Metsäkävijät käy myöskin nyt siellä 10. Uldi Supitis ja myöskin hänellä alku on ollut aika vaikea, jos vertaa vaikkapa Viktor Svenskin pohja-aikaa tuon ensimmäisen vartin osalta, niin lähes 4 minuuttia hitaampi on Uldi Supitis ja Turun Metsänkävijät. Ja nyt sitten tapahtuu se tilanne, jossa Quentin Muleen on pakko ottaa oma ratkaisu ja näin hän tekee. Lähtee tuosta polulta leikkaamaan tuota kulmaa ja hän lähestyy nyt samaa rastia, mitä kohti on tulossa Viktor Svens, joka on tullut hyvin suoraviivaisesti nyt näiden ojien ja tuon tasaisen alueen yli. Sehän on matkallisesti tietysti huomattavasti lyhyempi toteutus. Ja sen, minkä nyt sitten vauhdissa häviää, niin sen matkassa säästää ja siitähän se yhtälö muodostuu, kun aletaan arvioimaan, että mikä on kullekin se paras reitinvalinta. Ja 4,2 kilometriä seuraavaksi. Tämän nelikon jälkeen on tuo iso reikä ja odotuksessa on Nouski sekä Parma. Vieläkö Kivikas ja KV pysyy mukana? Kenni Kivikas on kokenut suunnistaja, mutta harvoin on nähty tällä ankkuriosuudella. Ikä on 35 vuotta ja parhaat meritit kuitenkin on tullut sieltä sprintin puolelta. Katsotaan miten käy. Siinä on Savolainen nyt ensin. Ja tuon tyylin tunnistaa, se on Akseli Ruohola. Ja vieläkö sieltä KV:n värit saadaan kuviin? Ilmeisesti ei. 8.30, eli mennään aika lailla nyt sitä samaa kyytiä kyllä tässä. Ei erot juurikaan muutu. Sekunti sinne, toinen tänne. Ja kyllä Quentin Mule hyvin tuon oman rastinsa tuolta ottaa, eli näyttää selostajalle pitkään enää tässä kohtaa. Ja mikä se on sitten lopputoteutus kaksikolla? Langenal, Breivik ja Heikkilä. Ottavatko tuolta tuon linjan viereisen pienen solan ja taittavat, etteivät mene tuosta kivikoiden jyrkänteiden yli? Kyllä mä luulen, että siitä mennään, että heilahtaa suoraan yli. Kyllä uskon, että Langenal Breivik purittaa tänään mahdollisimman paljon muita siellä, että ei hirveästi väistele ja pitää hyvää vauhtia. Hyvää vauhtia on pitänyt myös, niin kuin nähtiin tuossa kuvissa, Stura Tuona Viktor Svensk on siinä ajanut Muleen melkein kiinni ja mielenkiintoista nähdä, mikä se ero sitten on tuossa rastilla 13. Oletan edelleen kuitenkin niin, että tässä nyt Breivik ja Heikkilä pikkusen olisi edellä tätä toista kaksikkoa, mutta se nähdään kohta.
Ja aika rajusti on nyt KV tässä kohtaa pudonnut. Se oli odotettavissakin, mutta sieltä kiipeää Kuusenoksien lomasta. Kenni Kivikas, virolaissuunnistaja. Tämä KV-joukkue on tosiaan melkoinen eri kansallisuuksien sekoitus. Aloittaja Slovakiasta, sitten 2 virolaista, ukrainalainen, uusi-seelantilainen, tsekki ja vielä virolainen ankkuri. Ja kyllä sieltä aika lailla suoraan tiputeltiin. Siinä mulle edelleen on Stora Tuunan Viktor Svenskin edellä, mutta ero ei ole kyllä kovin suuri. Se on luokkaa 10 sekuntia. Svensk varmaan näkee IFK Göteborgin juoksee. Tuossa ei nyt ihan leikkaa nämä joukkueet toisiaan, koska Breivik ja Heikkilä on tuolla jyrkänteen alapuolella ja nämä muut kaverit menee tuossa yläpuolella. Ihan hyvin ovat kyllä samoissa vauhdeissa, että voi olla, että aika kasassa ollaan edelleen. Kyllä, sieltä... ja toisaalta taas Viktor Svenskhän on saavuttanut. Kyllä. Sieltä selän puolelta menevät nyt sekä Nydalen että Helsingin suunnistajat Stora Tuunaan nähden, mutta kohta kun tuota 13 rastia lähestytään, joka on osoittautunut tänään yllättävän haastavaksi, vaikka se on myöskin meidän väliaikarastimme, eli siinä tämä sauna nyt sitten odottaa vielä viimeisen kerran näitä suunnistajia. Kyllä nyt voidaan laskea, että Stora Tuuna on myös mukana tässä voittokamppailussa. Se oli vaihdossa vajaat 3 minuuttia ja nyt se on sitten käytännössä kaikki tasan. Ja siitä kun tuo hajontojen rastiväliviivat leikkaantuvat tälle kuvassa näkyvälle pisteelle kiilamaisesti, niin sieltä tonne se tullaan vähän toinen ryhmä hieman eri suunnasta ja toinen vähän toisaalta, niin siinä on sitten 4 miehen taistelu. Ja kyllä IFK Göteborg piti kuitenkin kutinsa ja kylmäpäisesti Quentin Mulee otti oman rastinsa. Ja ei hän tietysti mikä tahansa tekijä ole viime vuoden MM-kisoista 12 sijaan pitkältä matkalta, eli taitaa kyllä suomalaisetkin maastot ja pohjoismaisen suunnistuksen. Ja näyttäisi tällä hetkellä johtavan tätä kilpailua. Siinä Quentin Mulee tähtihetki. Ja Viktor Svensk on nyt saavuttanut sitten kärjen 4 joukkuetta käytännössä yhdessä. Eipä olla hetkeen nähty tällaista taistelua. Porvoon Jukolassa silloin oli 2 kauppaa, mutta se, että 4 joukkuetta olisi taistelemassa Jukolan Viestin voitosta, kun ollaan ankkuriosuuden ensimmäinen 3. hetki sitten ohitettu, niin kyllä tämä on hieno asia, vaikka se on kyllä karmaisevaa ajatellen sitten näitä suunnistajia. Mutta Thierry Sorsu totesi tuossa yhdessä haastattelussa, että kyllä jokaisen huipulle pyrkivä suunnistaja pitäisi päästä ja pyrkiä pääsemään juoksemaan nimenomaan näitä ankkuriosuuksia. Nämä ovat niitä. Missään muualla et saa sellaista painetilannetta kuin suurviestien ankkuriosuudella. Siinä nähdään Quentin Mulee. Pinko aivan kuin olisi Jukolan Viesti kärjessä. Kyllä. Siinä on myös tuolla aika persoonallinen juoksutyyli. Siinä on kädet rytmittävät ja aika tuollainen pitkä askel. Tehoa siinä on ainakin toistaiseksi vielä hyvin. Jo. Kyllähän se ihan oikein olisi, että Quentin Mulee näyttäisi todellakin pitkään enää selostajalle siitä, ettei kykyihin luoteta. Kiertovalintaa ollaan tekemässä. Kukaan ei lähtenyt tuolle suoralle reitille, että olisi nojannut vähän tuohon sähkölinjaan ja tullut täältä lammen vasemmalta mutta puolelta. Silti eri reiteille kuitenkin ainakin IFK Göteborgin nähden lähtee nämä muut joukkueet tässä takana Nydalenin johdolla. Göteborg nähdäkseni tulee hakemaan tuolta ton ajouran kuviorajan ja sitten ton melko kivikkoisen alueen läpi, kun taas Nydalen menee suoraan
ja vaikuttaa siltä, että vasemmalta puolen rastivälisuunnassa lampea kampeaa sitten aikanaan tonne rastin lähistölle. Hankalan näköinen piste taas, mutta päivänvalossa ei lainkaan niin vaativa kuin mitä se olisi esimerkiksi yöllä. Nämä on nyt semmoisia alueita, mihin mennään, että täällä ei taida oikein muiden osuuksien uria nyt olla näillä, esimerkiksi rastilla 14. Ja korjaan, taitaa olla, että ensimmäiset osuudet sieltä kuitenkin meni, mutta pikkusen eri suuntiin. Eli tässä haetaan kuitenkin sitä, että ankkureille tulisi sitä puhasta metsää, että mennään vaan maastossa kulkevista urista yli. Poikittain yli, näin se on. Sieltä tuo pienen lammen rannalta. Ja tässä vaiheessa, kun ankkuriosuutta ollaan menossa, niin viikolta pieniä luontohavaintoja, kun valvojat tuolla maastossa kiersivät, niin kyllä siellä taisi Otsokin olla liikenteessä välillä. Sellaisia havaintoja oli ulosten läjien merkeissä ja muutakin todistusaineistoa oli. Eli todellista metsämaata ja korpeahan tämä on, vaikka tänä viikonloppuna täällä on kiertänytkin rastipisteitä kokonaisuudessaan tuo 19 000 suunnistajaa, joista osa vielä odottaa pääsyä nauttimaan tästä Jukolan Viestin viikonlopusta kilpailullisessa mielessä. Eli kun tämä kisa sitten aikanaan saadaan maaliin kärjen osalta ja kello kun riittävästi kulkee eteenpäin, niin sitten tuolla 9 jälkeen kaikki vielä lähtemättömät suunnistajat lähtevät sitten tällaisessa uusintalähdössä liikkeelle. Ja näin ollen joudutetaan sitten kisan päättymistä niin, että sunnuntai-iltapäivänä täällä maali päästään sulkemaan ja myöskin sitten aikanaan aloittamaan kisakeskuksen purkutyöt. Jukolan Viestihän siirtyy sitten ensi vuonna ensi kertaa Kainuuseen, eli Sotkamo ja Vuokatti Jukola on luvassa silloin. Korkeuserot tulevat olemaan vähän toista luokkaa kuin täällä Kymenlaaksossa, mutta Jukolan rikkaus on erilaiset maastot ja vaativat suunnistustehtävät eri puolella Suomea. Järjestelyvuoro kiertää ja toistaiseksi paljon innokkaita paikkoja ollut järjestämään Jukolan Viestiä. Parhaillaan on sitten haku käynnissä jo tuonne 2030-luvun viestiin. Mutta hyvin tulee Ranskan mies tuolta omalta valinnaltaan ja taitavat jälleen miehet yhdistää voimansa juuri ennen tuota 14 pistettä. Siltä se vaikuttaa, että aika tasa-arvoiset nämä valinnat kuitenkin oli tässä. Ja Muleahan meni tuossa tiellä ensimmäisenä, eli hänhän ei tiennyt sitä, että taustalla tehtiin erilainen valinta. Hän oli oman ratkaisunsa tehnyt ja piti siitä kiinni niin kuin pitääkin. Ja on edelleen Jukolan Viestin johdossa, kun leimataan tällä pienellä kivellä rasti numero 14. Tällä hetkellä ankkuriosuuden ensimmäisellä välikarastilla on käynyt 25 joukkuetta, eli suunnilleen nyt tässä kohtaa nuo palkintosijat. Pan Christian Stade on nyt valahtanut sitten sijalle 25, 26 minuuttia kärjestä suomalaisjoukkueita. Tuossa nipussa on vielä Tampereen Pyrinnön kakkonen siellä 22, Kalevan Rastin kakkonen siellä 19, Helsingin suunnistajien kakkonen siellä 13. Toistaiseksi tällä hetkellä parhaana kisan kakkosjoukkueena, mikä sekin on tavoittelemisen arvoinen meriitti. Pauli Leinonen on Helsingin suunnistajien kakkosjoukkueen ankkuri. Vaikka me seuraamme tosiaan tätä tiukkaa kärjen kamppailua, niin siellä taustalla on vielä jaossa paljon arvokkaita sijoja monelle seuralle. Se tavoite ja pääsy palkintosijoille on erittäin tärkeä. Ja niin se on, arvoisat katsojat, että kyllä täällä Kotkan moottoriurheilun kilpailukeskuksessa taivas alkaa sinertää mukavasti ja tuo eilinen pitkä sadepäivä, se on nyt pois pyyhkäisty ja päästään nauttimaan Jukolan aamusta sitten mukavassa pilvipoutaisessa säässä. Kylmähän ei ole missään vaiheessa ollut, se on ollut tuon sateen niin sanottu hyvä puoli. Sen sijaan
Akseli Ruohola saattaa nyt vähän jo kylmätä tuossa Eetu Savolaisen kyydissä, koska nähtävästi oli tapahtunut jonkunnäköinen fyysinen ratkaisu täsmälleen samalla reitillä. Savolainen, ikallisten nouseva voima, oli päässyt hienoiselle karkumatkalle. Tässä näkyy Eetu Savolainen tulossa juuri tähän väliaikarastille. Ja Akseli Ruohola MS Parma ei ihan siinä vanavedessä ole. Ja Eetulla oli kyllä hyvä vauhti päällä ja niin kuin on nähty näissä kevään viestiliikoissakin, niin hän on ollut kyllä paikoin aika murskaavassa vauhdissa siellä ja Ruohola puolestaan enemmän keskittynyt sitten tuleviin sprintti MM-kilpailuihin ja ei ole ihan pystynyt vastaamaan Eetun vauhtiin tässä oikeastaan tuolla pitkällä rastivälillä ja sen jälkeisellä rastivälillä tässä tämä ero syntyi. Ikallisten nouseva voima nyt tavoittelemassa sijoitusta 5 parhaan joukkoon ja hyvältähän se näyttää tällä hetkellä. Kun siitä rennon letkeästi loikkii sitten Akseli Ruohola ja MS Parma kohti seuraavaa rastiväliä. Heilläkin edessä nyt tuo reitinvalinta ja toteutus siitä, ottavatko tuon Quentin Mulenin kierron vai suoremman toteutuksen, kuten kolmikko Viktor Svensk, Erik Langdal Breivik, Tuomas Heikkilä hetki sitten tekivät. Sitten lähestytään tuota rastia numero 16 ja se on sitten muistorasti. Tästäkin Kotka-Jukolasta muisto vain jää. Kaunis kappale, Junnu Vainion sanat siinäkin. Monenlaisia muistoja varmasti tulee ja tämä ryhmä tekee sitten niitä muistoja tällä hetkellä omalle seuralleen ja joukkueelleen. Kullekin Jukola-kävijälle sitten joku asia jää mieleen. Tuo ei varsinaisesti kauhean vaikea rasti ole, siinä tullaan varmastikin näitä pahimpia soita vältellen ja Sähkölinen jälkeen sitten vain hyvä rastinotto. Ei, mutta se on kyllä varmuudella jo aluetta, missä muut osuudet ei ole tässä Jukola-viestissä käyneet. Ja sekin on omanlaatuisensa tunnelma osuudella tulla pois sieltä urilta, poiketa metsään, missä ei edeltäviä osuuksia uria ole. Ja tässä on nyt kyseessä semmoinen paikka. Mennään aika lailla tänne Jukola-viestin alueen luoteisnurkkaan käymään tässä rastilla 16 ja edelleen seuraavalla rastilla 17. Hyvin laaja aluehan tässä on kyseessä, niin kuin tietysti pitääkin, kun kuljetellaan 2 viestiä samassa maastoalueella, niin aina pitää yrittää löytää sitten vielä tänne loppupäähän jotain semmoista vähän koskematonta metsää ja tässä on nyt sellainen kyseessä. Ja onko tuo GPS-kuvan perusteella nyt tehtävissä jotain johtopäätöksiä, että jälleen siellä on Erik Langdal Breivikillä isku päällä? No jos itse olisin Erik Langdal Breivik, mitä en tietystikään ole muuta kuin kuvitelmissani, mutta mä vetäisin kyllä koko ajan ja aika kovaa. Koska hän on osoittanut, että on kyllä erinomaisessa iskussa ollut tänä keväänä, niin turha siinä on hänen jäädä kyttäilemään mitään, vaan kuluttaa vaan kavereita niin paljon kuin pystyy. Että kovakuntoisia miehiä toki nämä muutkin on ja voi olla se mahdoton tehtävä siinä fyysisesti pudottaa, mutta oletan, että tässä on vielä ratamestari keksinyt jotakin osuudelle eteen ja missä niitä ratkaisun paikkoja vielä mahdollisesti tulee. Ja tässä tämä 8,8 kilometrin kohta, eli muistorasti. Upeata metsää, tuollaista harvahkoa männikköä ja siellä välissä näitä suopainanteita ja suopursuja ja varpua, sitä riittää. Ja jostain sieltä hetken kuluttua sitten nelikko on lähestymässä ja siinä on sellainen 6,5 metriä väliä. Nydalens ensin, sen jälkeen Stura Tuuna ja sitten IFK Göteborg. Vihtori otti siinä aika rauhallisen leiman, että hävisi siinä varmaan 3 sekuntia lisää Breivikille, mutta sulassa sovussa siinä kaverit kuitenkin jatkaa, eikä nyt kenelläkään varsinaisesti mitään seuraamisvaikeuksia kyllä näyttänyt olevan. No niin, ja sitten ratamestarin suospesiaali vielä siitä. Vähän koetellaan polvennostokykyä ja lonkankoukistajia, kun
puoliväli tässä ankkuriosuudella on ylitetty, eli tuo 8,8 kilometriä. Ja kokonaispituusosuudella on 16 kilometriä. Sitten sieltä Miika Kirmula nyt 8. Siinä olisi kyllä saavutettavissa, kyllä. Kun todettiin, että kamppaillaan sijoituksesta 8, mutta Kenny Kivikaksen vauhti ei ole kovin kummosta ollut tässä alkuosuudella. On itse asiassa melkein 5 minuuttia, 6 minuuttia Viktor Svenskia hitaampi, ja kun Miika Kirmulakin on kuitenkin Viktor Svenskia 3 minuuttia hitaampi, niin Kivikas olisi tässä kyllä saavutettavissa. Kyllä, ja sitä varmasti Kirmula pyrkii toteuttamaan. Toki hän ei tuolla maastossa tiedä mistään aikaeroista mitään, mutta tekee varmasti mahdollisimman hyvän henkilökohtaisen suorituksen ja samalla tietysti hyvä harjoitus. Kirmulahan ei ole sprintteihin panostanut vuoden 2024 jälkeen, mikäli oikein tulkitsin, niin hän ei käytännössä ole. Joo, ei kyllä ne taisi siihen Skotlannin MM-kilpailuihin loppuun sprintit kansainvälisellä tasolla hänen osaltaan, että maastopuolella ne tavoitteet tänä keväänä myös osaltaan polkujuoksussa, mutta syksyllä sitten tietysti maailmancup Tsekissä, tässä muuten Tsekin Jakub Chalupski, ja sitten vielä myöhemmin EM-kilpailut Liettuassa on ne Miika Kirmulan kauden päätavoite. Jakub Chalupski, nuorten maailmanmestari, asui myöskin Tampereella tuossa pari vuotta sitten ja harjoitteli. Tavoitteena varmasti maailman huippu sitten aikuisten sarjassa Tsekistä, niin kuin monesta muustakin näistä Keski-Euroopan ja Itä-Euroopan maista tulee aika hyviä junioreita nuorten EM- ja MM-kisoissa. Menestystä on, mutta he eivät ole ihan valtavan hyvällä prosentilla pystyneet jalostamaan sitä sitten tuonne aikuisten arvokisamenestykseen. Toki siellä tällä hetkellä muun muassa Thomas Krivda on noussut nyt sitten sinne ehdottomalle maailman huipulle, ja myös viime vuonna vielä junioreissa kilpailut Lucy Dietrichova on myös hänkin oikein hyvällä tasolla naisten sarjassa. Mutta kuten sanoit, niin näissä nuorten EM- ja MM-kilpailuissa kyllä tsekit on yksi niistä kaikkein vahvimmista maista ollut tässä viime vuosina. Ja ihan liukuhihnalta sieltä ei kuitenkaan maailman huippua aikuisiin on noussut. No ei se toki muuallakaan kovinkaan helppoa ole. Tuossa kun maailmancup-kiertuetta seurasin, niin mielenkiintoista on se, että Ruotsihan on ollut aika ylivoimainen, niin nyt taas ruotsalaisten sprinttimenestys. Sieltä on kovia syömähampaita vähän poissa nyt MM-joukkueesta ja nähdään sitten miten Italiassa käy, mutta käydään välillä vähän studiossa kuulemassa, mitä mieltä Aleksi on tämän hetken tilanteesta, millä ajatuksilla kohti ankkuriosuuden huipennusta. Joo, täällä studiossa tosiaan Aleksin kanssa silmätarkkana seurataan kilpailun etenemistä. Ja Aleksi, sinä teit pieniä huomioita siitä, kun nyt tuossa on tuommoinen 4 porukka menossa, niin minkälaisia huomioita teit, mihin tämä voisi ratketa? No, omaan silmään näkyy semmoinen niin kuin nyanssi, että Viktor Svensk ja Erik Langendal Breivik on ehkä niin kuin siinä semmoitteena kapellimestareina tuossa, että ne on saanut heti alusta asti oman rytmiin ja Viktor on saanut tosi hyvän alun siinä mielessä, että sai ajettua koko porukan kiinni. Uskon, että he tavallaan odottavat seuraavaa hajontaa siellä myöskin ja siinä pystyy luultavasti vielä pikkasen niin kuin lisäämään vauhtia ja hakemaan eroa muihin. Kun taas sitten Tuomas Heikkilä nyt, hänellä ei ollut optimaalinen startti, ehkä vähän hätäilyäkin GPS:n niin kuin perusteella, niin nyt hän on saanut ehkä niin kuin sen rauhoitettua sen tilanteen ja uskon, että hän käyttää sitä omaa vahvuutta eli fysiikkaa nyt tuossa. Ja jos olisin nyt Tuomaksen kengissä, niin varmasti niin kuin pystyisin itse luottamaan ainakin siihen kovan loppukiriin, minkä hän sitten omaa tuohon viimeisille kilometreille. Pystyy myöskin lukemaan sitä loppurataa, mitä siellä on odotettavissa. Niin, tässä just nähdään, Tuomas siitä otti yhden
yhden selän juurikin ja tutkii karttaa kyllä tuossa noin ja kevyesti askel nousee. Joko tässä niinku tosiaan katsotaan jo pitkälle eteenpäin tätä kilpailua nyt tällä hetkellä, tällä juoksupätkällä? Kyllä mä uskon, että tässä nyt tässä on hyvä esimerkki, että tuommoinen polkuväli, niin urheilijat kyllä varmasti valmistautuu tuonne lopun ratkaisuväleihin. Että siellä on ihan varmasti tulee vielä muutamia semmoisia todella ratkaisevia ja suunnistettavia rasteja, johon ei saa tehdä virhettä ja vielä hajontavälejä myöskin, niin niissä tämä viesti oman mielestäni niin tulee ratkeen kyllä ja urheilijat siihen valmistautuu. Ja selostama jatkaa. Ja siinä nähtiin hetki sitten, kuinka Erik Langendahl Breivik tuossa polkuuralla vähän ikään kuin päästi muut menemään ja sen jälkeen lähtikin tuonne oikealle. Nyt hänen GPS:nsä ei tuossa nähdä, siellä ilmeisesti tapahtuu jotain outoa, mutta siinä oli vähän tuollainen taktinen kuvio mielestäni kyseessä. Joo, jättäytyi sinne letkan viimeiseksi ja teki siinä jonkun sitten oman siirron, kun muut jatkoi tuota polkua pidemmälle risteykseen. Ja valitettavasti siinä oli myös Erik Langendahl Breivikin GPS:ssä jotakin häiriötä, niin ei ihan tarkkaan päästy kyllä hajulle, että mitä siinä oikein tapahtui, mutta selkeästikin hän teki oman ratkaisun. Se nyt nähtiin kamerakuvassa. Ja hänhän ei tietysti tarvitse kuin sen parikymmentä sekuntia vähän näkösuojaa ja sen jälkeen isku. Ja jos se tapahtuu vaikka niin, että tuo ryhmä ei vaikka huomaa, nimittäin jos muistellaan vähän taaksepäin tuota Tiumilla viestiä pari vuoden takaa, niin hän karkasi Gustav Bergmanilta ja Emil Svenskiltä vähän niin kuin vaivihkaa ja kaverit eivät tienneet vasta kuin käytännössä maalissa, että siellä olikin yksi joukkue edellä ja ei kamppailtukaan voitosta. Siinä hetki sitten kävi Eetu Savolainen tuossa väliaikapisteellä ja Nouskin tilanne myöskin tällä hetkellä alkaa näyttää aika vakaalta. Ero on 7.20, eli Eetu pitää hyvää vauhtia tällä hetkellä, on osuuden toisiksi nopein, sillä Viktor Svensk vielä puoli minuuttia nopeampana. Ja kyllä se ryhmä siellä jälleen on yhdessä, nyt saatiin Langendahl Breivik myöskin heräteltyä samalle linjalle muiden kanssa tuolla GPS-kartalla. Seuraavana odotellaan tähän 8,8 kilometrin väliaikarastille Parman Akseli Ruoholaa, joka sieltä saapuukin 6. Mutta nyt on eroa Eetu Savolaiseen jo yli minuutti ja kestää aika rauhallista matkantekoa tässä vaiheessa tästä eteenpäin, koska seuraavana taitaa kulkea KV tai kenties jo Kalevan Rasti. Veikkaan, että Kalevan Rasti useiden minuuttien päässä. Kyllä. Ruohola nyt jäänyt tuollaisen minuutin ja 5 sekuntia, eli siihen on tullut puoli minuuttia lisää tuolta edelliseltä pisteeltä. No niin, ja sitten siinä on tuollainen pieni hajonta, eli ensin tuo 18 on kaikille yhteinen. Eli tässä nähtiin silloin tuo vähän erilainen toteutus. Mäty Peräniltä ja muilta osa kiersi tuolta vasemman kautta ympäri ja katsotaan nyt sitten mitä tekee tällä hetkellä puikoissa oleva Erik Langendahl Breivik. Suunnittelee varmaan seuraavaa atakkia. Niin, kyllähän tuo se edellinen peliliike oli oikeastaan toisinto siitä, mitä hän teki tuolla sprinttimaailmancupin knockout-finaalissa. Eli vähän niin kuin jättäytyi ja otti oman reitin valinnan ja karkasi sitten muilta siinä. Hän kykenee todennäköisesti myös maaston puolella hetkellisesti ainakin pitämään todella kovaa vauhtia, että jos pystyy pääsemään edes vähän irti, sanotaanko parikymmentä sekuntia, niin hän pystyy siitä tekemään vielä isommankin etumatkan, mutta se vaatisi sen paikan. Tässä kun matka etenee, niin ne paikat mahdollisesti vähenee ja mitä lähemmäs tullaan sitten kilpailukeskusta, niin sitä enemmän auki tämä peli on ja sitä enemmän se kenties sitten alkaa suosia Tuomas Heikkilä. Miten tuo 19 rastin hajota? Siinä oikeastaan se ainoa virhe, mikä voi tulla, mikä aikaa syö, on se, että
jos sinulla on G, niin menet H:lle ja joudut sen jälkeen tekemään sivuttaisliikkeen takaisinpäin. Semmoinen puolisen minuuttia siinä varmaan helposti menee hukkaan, jos ajaudut väärälle rastille. Jos menet G:lle ja sulla on H, niin se asia on vielä korjattavissa, mutta toisinpäin se ei välttämättä näin ole. Ja ei mene kuin hetki, kun meille lyödään todennäköisesti kirjaimet pöytään, että miten tässä kortit jaetaan seuraavalle kierrokselle. Jääkö jollekin sieltä luu käteen vai tarjotaanko peräti sitten S-paria johonkin vaiheeseen. Edelleen tuolla 4. väliaikarastilla 8,8 kilometrin kohdalla MS Parma on viimeisin joukkue, joka on käynyt 8.25 oli ero kärkeä. Sinne odotetaan nyt sitten joko KV:tä tai Kalevan rastia saapuvaksi. Viimeksi Kenni Kivikka ero oli 11.39 ja hänestä se vajaa minuutin päässä takana oli sitten Miika Kirmula ja Kalevan rasti. No niin. Se on tasajako. Ja nyt Tuomas Heikkilän juna olisi sellainen, jossa veturina on Viktor Svensk. Kyllä tässä nyt käy niin, että tämä koko porukka tulee menemään enemmän ton G:n kautta. Tai ainakin läheltä sitä, ja siinä sitten Helsingin suunnistajat ja Stora Tuuna ottaa myös leiman samalla kertaa. Kun taas Nydalenin ja IFK Göteborgin pitäisi sitten käydä vielä tuolla H:llakin ottamassa leima. Joo, nyt kävi näin. Ja nyt sitten tuleeko siihen isku? Se jätetään vielä odotukseen. Sieltä tulee Kirmula, eli on ohittanut KV Kenni Kivikkaan. Ja nyt 12.23 on ero johtavaan. Eli Kirmulalla, jos alussa oli hieman takkuinen tuo lähtö, ainakin ajan perusteella, niin nyt on tullut paremmin nämä sektorit. Kivikkaalla koko ajan käydään alaspäin ja hän itsekin se varmasti tietää, että on tässä kyllä ottavana osapuolella nyt kun miettii, että keitä vastaan hän tässä on juoksemassa tätä kisaa ja tavoitteena on vaan minimoida nyt vahingot ja tuoda KV mahdollisimman korkealla siellä ja tällä hetkellä se sijoitus on 8. Uhkaajat ovat Tampereen Pyrintö ja Turun Metsänkävijät, joista ehkä Pyrinnän Zalupskilla voisi olla mahdollisuus. Ja näin nähdään nyt, että sitten siellä nelikko on venynyt vähän tuollaiseksi jonoksi ja Viktor Svensk tällä hetkellä vie porukkaa. Ja kyllä se varmaan Antti Harju niin on, että se ratkaisu ainakin osittain tämän kilpailun suhteen tullaan näkemään sitten tuolla seuraavalla hajonnalla, koska siinä sitten on selvästi eroa. Ja nyt pyrkii kyllä Viktor Svensk lisäämään höyryä. Katsoo sinne jo lähtösuuntaan ja siinä on sellainen 15 metriä Tuomas Heikkilää. Sitä Kivikkoa tullaan alaspäin ja sieltä taustalta näkyvät sitten seuraavat. Sinne kurkistaa. Kiire se on Breivikilläkin nyt. Kyllä. Mielellähän sitä asettuisi sitten, toki hän ei tiedä missä vaiheessa tällainen hajonnet tulee, mutta siinä vaiheessa kun ne tulee, niin asettuisi samoihin lähtöasetelmiin muiden kanssa. Että tuossa selkeästi nyt oli, totta kai Viktor Svensk huomasi, että kavereille ei koodi käy ja hän ja Tuomas leimaa, niin siinä vaiheessa on luonnollista, että lisätään vauhtia ja oli nyt ihan meininki päällä siinä ja on toki heilläkin, koska yrittävät sitten päästä vielä mukaan tähän kamppailuun. Vajaat 5 kilometriä tätä kilpailua on jäljellä ja tuolla se ennakoitu ratkaisupaikka ehkä näkyy, tuo rasti 22. Svensk jää vähän ehkä tonne yläpuolelle. Sanoisin, että nämä joukkueet on kasassa tässä 2-1 kyllä taas. Ja sitten tulee nämä hajonnat tässä 6. osuudella jo käytössä ja nyt sitten tulee täyteen tämä hajonta tässä ankkuriosuudella ja pahoja rasteja molemmat nuo I ja J tuossa 2-2 riippumatta oikeastaan siitä kumpi on. I-rastilla ehkä pitää löytää tuo taso millä tuo rasti on, että siinä oli 6. osuudella joitakin vähän vasemmalta ohiajoja just sen takia kun se on sen verran peitteinen paikka, että näkyvyys on heikko ja
Aika kivinen on nyt pohjakin tällä alueella kyllä. Sinne lähdettiin. Ja ura menee muuten siellä sun täällä, se on täysin varma. Viktor Svensk kvanttaa muleen nyt kuvissa. Stora Tuna, IFK Göteborg. Kamerakin elää jo aivan omaa elämäänsä äänimaailmassa. Ja Quenttaa muleen vaihtaa tuonne letkaan, jossa menevät nyt Breivik ja Heikkilä. Ja siinähän nähtiin, että tilanne on nyt se, että siellä kahdella ennakkoon kovimmalla suunnistajalla on sama hajonta. Eli Viktor Svensk ja Erik Langendahl Breivik ovat menossa samalle rastille. Hyvin on Mule ja Heikkiläkin tässä vetänyt, ja Mule erityisesti on ollut aktiivinen vieläpä suunnistuksessa, että en epäile yhtään, etteikö olisi täysissä kontrollissa hänellä tälläkin hetkellä tässä suunnistus. Ja ei ole vaikeuksia pysyä mukana. Vihtori siellä vähän ehkä muiden edellä menee, mutta on erityisen kivikkoinen nyt tämä maastopohja, kun sieltä on kuoriutunut. On kivet näkyviin. Uraa pitkinhän pojat tässä pääsee tulemaan, mutta tämä ei kyllä 6. osuudella ole ehtinyt vielä syntyä tämä ura, että siellä on jotkut ihan muut osuudet näitä polkuja tehneet. Ja nyt pitäisi sitten olla hereillä tuo J-rastin osalta, eli ihan kauhean pitkälle ei voi tänne I-rastille nyt tulla, varsinkaan kun I-mies siellä vetää tätä porukkaa. Niin, kyllä. Ja nyt pitäisi osata ottaa mieluummin tuon suon oikealle puolelle ja sieltä sitten tuo rastinotto. Eli jos he ajautuvat tuonne I-rastille, niin todennäköisesti sieltä ei sitten kyllä Viktor Svensk eikä Erik Langendahl Breivik tarjoa mitään välipitstoppia tuonne Jille, vaan ei odotella nimessä, siitä vaan siitä lähdetään hyökätään täyttä karkua tuonne suolle. Ja sitten jos tulisi tuohon Iille asti mukana, niin sitten olisi kyllä kiire. En sano mahdottomaksi mennä Jin kautta tuonne TV-rastille, että vielä olisi selät näkyvissä, mutta kiirettä siinä täytyy pitää ilman muuta. Kyllä nyt vähän näyttää siltä, että tässä on nyt aika herkullinen tilanne meneillä. Se on herkullinen, mutta nyt se ei välttämättä ole suomalaisittain sellainen makea herkku, vaan tässä voi olla myöskin vähän karvas makukohta, jos käy niin, että tuo I vetää nyt puoleensa sekä Heikkilän että IFK Göteborgin Quenttaa muleen. Ei tässä nyt vielä, kukaan ei ole vielä käynyt I-rastillakaan. Se on hienoa, että pysyt positiivisena tässä koko siitä ajan. Kiinni, että onko Viktor Svenskillä homma hallussa. Nyt kiven kautta tosta tullaan. Aika hitaasti koko porukka lähestyy. Mä luulen, että Heikkilä ja Mule on kuitenkin jossain määrin kartalla, tietävät, että ovat täällä omasta rastiväliviivasta vasemmalle ja tietävät kyllä, että kohta pitää lähteä korjaamaan, mutta en tiedä minkälaisena yllätyksenä se sitten heille tulee tästä nyt Stora Tuna ensimmäisenä ja Nydalen varmaan seuraavana käyttää Emitin hahlossa siinä näkyvällä rastilla. Kyllä. Joka ei ole heidän. Ei ole heidän ja nyt se tapahtuu, se rastilla käynti ja pystyvätkö paikallistamaan itsensä. Pysähdys tuli ainakin. Molemmat pysähtyivät rastille ja tässäkö tapahtuu ratkaisuja. Kyllä. Nyt valitettavasti. Nyt tapahtuu, valitettavasti. koska Heikkilä ja Göteborg lähtevät korjaamaan väärään suuntaan. Eli ei se kontakti sitten kuitenkaan ollut niin hyvä kummallakaan, että he olisivat pystyneet paikallistamaan. Ja toi on nyt peitteinen paikka, hei. Nousevat tuonne ylös väärään lisää. suuntaan. Kyllä, ja nyt pitäisi tuo aukko saada haltuun. Ja kyllä tässä ratkeaa nyt valitettavasti se asia, että todennäköisimmin voitosta tänään kamppailevat Stora Tuna sekä Nydalen ja suomalaisittain Helsingin suunnistajat on putoamassa pelistä pois. Ei ole Helsingin suunnistajille ja Göteborgilla kummallakaan tietoa olinpaikasta. Toi tuli ihan yllätyksenä toi rasti heille. Ja nyt paikantamiseen kuluu kyllä aikaa sen verran, että tässä saattaa ratketa nyt Jukolan viestin voitto. Ainakin siltä osin, että Helsingin suunnistajat ja Göteborg ei sitä saavuta. 12,4 Makasiini rastille ja kyllä nyt odotuksessa on se, että sieltä tulevat ne kaksi hurjaa, jotka ovat odottaneet sitä paikkaa, jolloin he saavat mahdollisuuden iskeä
Porukka puolitettiin, siinä on Viktor Svensk ja sieltä tulee Erik Langendal Breivik ja kello käyntiin. Ja me näemme täältä samalla vähän kuvan ulkopuolta mitä tapahtuu ja hetken kuluttua se varmasti myöskin teille hyvät katsojat sitten näytetään. Helsingin suunnistajat IFK Göteborg ovat paikallistaneet itsensä, mutta liian myöhään, minuutin liian myöhään. Ja nyt vaikka se rasti löytyy, niin tilanne on se, että kärkikaksikko on karannut ja se ero tulee olemaan... Se on yli minuutin. Se on yli minuutin, se on varmastikin 1,5. Näin se on, mutta ei vielä luovuteta. Vielä on jäljellä matkaa ja kilometrejäkin. 3,5 ennen kuin maaliviiva koittaa. Mitä vain voi tapahtua, se on nähty eilen Vellojen viestissä. Se nähtiin yöllä Jukolan ensimmäisillä osuuksilla. Mutta voi pahus. Ei tässä muu nyt auta kuin todeta, että nyt ollaan takamatkalla ja vähän alta vastaajilla. 1.20, 1.21. Kyllä se iso ero on tässä vaiheessa osuutta. 12,4 juostu, 3,6 kilometriä jäljellä ja kärjessä menee Stora Tuna ja Nydalen Säsko. Nyt pitäisi laittaa niin sanotusti kaikki peliin tuossa, mitä on enää annettavaa ja toki poimia myös ne rastit sieltä matkalta, mutta hankalalta se vaikuttaa. Kyllä näin on. Eetu Savolainen pudottelee sitten tuonne 11,2. Vainio rasti on käsitelty hänen osaltaan ja ero 7.30. Sieltä hän hiipii hyvää tasaista tahtia tässä vaiheessa osuuden toisiksi nopeita vauhtia. Ja aletaanko siellä sitten pikkuhiljaa koittamaan ratkoja myöskin kärkikaksikossa. Ja aika pahan näköinen piste ja koko tuo lenkki, mikä tuossa tehdään, niin siinä ratamestari Tuomas Mattila tarjoaa kyllä vielä kertaalleen sellaista haastetta, että nyt mitataan sitä suunnistustaitoa ja henkistä kanttia. Hieman eri reitillä lähtee sinne Tuomas Heikkilä nyt hakemaan tuolta yläkautta. Eli vasemman kautta otti siinä vähän tietä ja polkua alle, kun sitten taas täällä edellä Nydalen ja Stora Tuna menee ihan suoraan, tikkusuoraan käytännössä. IFK Göteborg vähän siinä välimallilla käytännössä tuolla HS:n kanssa samoilla haminoilla. Toki ei näy nyt mitään niin helppoja rasteja tässä ole. 24, siinä on toki toi iso kivi, 2 isoa kiveä ennen rastia. Et jos linjalla on, niin niiden avulla se kyllä varmaan pystyy paikantamaan, mutta minuutin virhekin, niin kyllä niitä on nähty tässä eri viesteissä, eri osuuksilla. Ja mikäs tietysti se hienompaa olisi, jos tämä porukka vielä kasautuisi, mutta kyllä mä pidän sitä kuitenkin aika pienenä sitä todennäköisyyttä. Langendal Breivik ja Svensk pelaavat toki nyt toisiaan vastaan myöskin tuossa ja se voi vaikuttaa siihen tekemiseen. Jossain kohtaahan tulee sitten se varmuus, että tästä eteenpäin ei hajontoja enää ole. Samalla kun MS Parma käy tuolla rastilla. 10 minuuttia 10 sekuntia on Akseli Ruoholan ero johtavaan ja 2.40 se on sitten Eetu Savolaiseen tässä vaiheessa. Kyllähän se huikea temppu olisi, jos tuosta vielä Helsingin suunnistajat ajaisi tämän kiinni. Et nyt on Tumppi kyllä siirtynyt nyt tuohon edelle ja tulee kovaa. Tulee ehkä jopa vähän kovempaa kuin Nydalen ja Stora Tuna, jotka on hieman heikossa linjassa tällä hetkellä rastille tulemiseen nähden. Eli nyt on vielä kuitenkin paikka tässä. Vähän ehkä äsken tuli semmoinen hetki, että näytti, että Jukola viesti ratkee, mutta olisiko se nyt kuitenkin niin, että ei se vielä siinä ollut? Olisi se niin, ei se ole vielä siinä, koska nyt tuo suunta on erittäin lupaava suomalaisittain, mihin Nydalen ja Stora Tuna on menossa. Mutta se, että mistä Tuomas Heikkilä nyt lähtee tuota rastia ottamaan, ei hänenkään tuo GPS-häntänsä pituus kovin pitkä ole. Siellä vähän yläviistossa ovat sekä Langendal Breivik että Svensk. Ja nyt jos tuosta suoralla linjalla tuo ojan yli Tuomas Heikkilä ja sitten suoja ne isot kivet sieltä ja vielä kertaalleen paidat
näkyviin ja sitten vain all in kohti tuota 25. Jos paidat saa näkyviin, niin sitten on mahdollisuuksia. Kyllä. Kyllä laji nimeltään suunnistus osoittaa jälleen sitä jännittävyyttä ja nyt vain peukut pystyy Tuomas Heikkilälle. Kyllä kaksikko nyt tuo rastin löytää, se on väistämätöntä. 10 sekuntia hännän mitta ja ollaanko sellaisella tasolla, siitä lähtisi syömään. Kyllä ollaan. Kyllä sanoisin, että ollaan. Toi on avointa aluetta. Heikkilä todennäköisesti näkee siellä paitojen vilahtavan. Tämä meidän sprinttisuunnistuksen suuri nimi tällä hetkellä Suomessa, EM pronssia vuonna 2023 ja tällä hetkellä johtaa maailmankappia. Samalla kun Kalevan Rasti nyt 7. 12.21. Kirmulla jatkaa yksinäistä taivaltaa siellä. Ei. Pienen virheen kautta. Ei onnistunut tuo. Pienen virheen kautta. Siinä tuli sitten kuitenkin pikku virhe ja ilmeisesti nyt Muleekin sitten kuittaa jälleen tuohon edelle. Tämä on hermoja raastavaa jännitystä kyllä tässä loppuvaiheessa ja nyt tullaan sitten tätä viimeistä lenkkiä. Heikkilällä kävi nyt niin, että hän ei käynyt tuossa rastilla 2.4 ollenkaan. Ai. Nyt joutuu palaamaan takaisin. Voi. Nyt minä myyn jälleen kerran maani. Siinä oli etsikkoaika. Tässä on tapahtumia nyt. Siinä oli Tuomas Heikkilällä oli se paikka. Liiankin kanssa tapahtuu tällä hetkellä, mutta vielä on mahdollisuudet. Rasteja on jäljellä. Sen sijaan, että olisi ollut Stora Tuuna ja Nydalenin selät siellä edellä vilkkumassa, niin nyt siellä vilkkuukin Muleen selkä. Ja nämä kaverit nyt karkuuttaa täällä alarinteessä. Taas kerran. Kyllä se notko sieltä löytyi. Tuo oli vähän tuo 25 sellainen, että siihen voitiin asettaa vielä vähän toivoja, että se olisi sellainen haastava piste, mutta eivät nämä mestarit nyt sitten toista kertaa erähtyneet. Ja kyllä sieltä Heikkilä nyt laskettaa tietysti kiinni ja ei tässä mitään hävittävää enää ole. Se pitää muistaa. Ainoa mistä taistellaan on nyt Jukolan viestin voitto. Helsingin suunnistajat viivoona 3. Ja sieltä se kakkossiakin löytyy plakkarista tällä nykykokoonpanolla. Tai nykysukupolven kokoonpanolla. Se edellinen voitto tosiaan vuonna 1970 ja siitä on sitä aikaa vierähtänyt jo liiankin kanssa. Ja kyllähän sitä toivoisi, että se voitto osuisi Helsingin suunnistajille jossain vaiheessa. Mutta tänään se tuntuisi vielä kertaalleen ainakin kiertävän. 12,4 kilometriä ja Ikallisten nouseva voima. Vielä pysyy seiska-alkuisena ero myöskin Eetu Savolaisella. Ja sitten alkaa tuo hivuttava nousu kohti tuota rastia 27. Siinä tuo oja nyt hieman ohjailee ja mennään ristiin tuon rasti 24 reitin kanssa. Tuskin siitä paljon mitään hyötyä on, varsinkin kun tuossa kohdassa parivaljakko Svensk Langenal Breivik teki pienen virheen. Tässä on ero Heikkilää luultavasti noin luokkaa 45 sekuntia kärjellä, eli ei se nyt pummia kyllä salli. Toi 2.7 on toki hyvin paljon käytetty TV-rasti, että sinne nyt varmastikin urakin menee tossa. Mutta onhan siellä vielä varmastikin joku käyttämätön rasti siellä tasaisella kankaalla ankkuriosuudella jäljellä ja siihenkin pitää osua suoraan. Se ei isoa virhettä nimittäin vaadi, että siinä sitten jo selät näkyy. Ja kyllähän tuossa kaikkensa yrittää sekä Quentin Mulla että Tuomas Heikkilä tuolla taustalla. Kyllä, ja he pystyvät sitten mahdollisesti pieniä mutkia oikomaan ja ne hetkittäisetkin epävarmuudet tai hidastelut hyödyntämään, kun kärkikaksikko joutuu nyt sitä suunnistustyötä tekemään. Parikymmentä sekuntia, vähän reilut on ensin tuo ero Nydalenista IFK Göteborgiin ja saman verran sitten vähän vajaa on Tuomas Heikkilä. Hännän mitta nyt vain 10 sekuntia. Ja vielä kertaalleen siitä Saarnirastilta numerosta 27 saadaan väliaikatietoja. Lähdetään hyökkäämään kohti kilpailukeskusta.
Ja kyllähän varmasti tästä tämän hetken kärkikaksikosta Nydalen on se nälkäisempi joukkue hakemaan sitä voittoa. He eivät ole koskaan voittaneet Jukolan Viestiä. Stora Tunalla on tämä putki päällä, se on 6 perättäistä voittoa. Ja siinä se Saarnirasti nyt sitten meitä odottaa. Ja taustalla näkyy kärkikaksikko. Kyllä, sieltä tullaan vielä. Kyllä tässä ihan hyvä loppuratkaisu on meneillään, paitsi näiden joukkueiden välillä, niin kyllähän nyt on niinku ehdottoman tärkeää, että jos vaikka ero olisi se 20-30 sekkaa, niin mä näkisin, että sen pystyisi vielä tästä tinttaamaan kiinni, jos oikein jalkaa on Tuomas Heikkilällä. Että mulle tulee tässä ja Heikkilä varmastikin tuolla jossain 10 sekunnin päässä. Toivottavasti hyvin pian sieltä alkaa vilkahtelemaan. Se on 18, väkevästi Mule työsti vielä tuossa ja tuntuu, että hän saa jopa hieman nyt Heikkilää lisää eroa tällä sektorilla. Tässä Loivassa ylämäessä 35. Ja vaikka Tuomas Heikkilälläkin se rata vitonen kulki siellä Paavo Nurmikensessä 13.25.85, niin siitä ei nyt tässä kohtaa niin hirveästi ole apua, kun kohta ollaan kuitenkin väännetty menemään jo tunti 20 minuuttia tätä osuutta. Ja katsopa, siinä nähdään nyt pientä hajontaa Stora Tunen ja Nydalenin välillä. Siinä haetaan mahdollisesti edellisten osuuksia uria, kuka löytää sen parhaan. Toki pojat on kohta jo ulos tuolta. Mule kamppailee siinä ihan tuntumassa ja Tuomas Heikkilä taas kamppailee siinä Muleen tuntumassa. Et kyllä tässä on aika hyvä ankkuriosuuden loppuratkaisu meneillään, ainakin parempi kuin muutamaan vuoteen. Se on aivan totta. Sinunkin ensimmäinen Jukola-voittosi tuli silloin kovan lopputaistelun myötä, kun Thierry Sorsu Jämi-Jukolassa löi silloin Emil Wingstedtin. Thierry kertasi tätä haastattelussa tuossa viime viikolla ja nyt sitten mietitään millaisia pelikirjoja tässä ovat luoneet Viktor Svensk ja Erik Langenau Breivik. Tällä hetkellä näyttäisi, että Viktor Svenskillä olisi jopa hieman ote niskan päällä. Nyt pitäisi vielä löytää toi 28 tosta suoraan, niin kuin sanoin, niin kukaan ei ole tolla rastilla vielä tänään eikä eilenkään leimannut. Se on käyttämätön rasti. Ura ei välttämättä vie suoraan siihen. Pian se nähdään. Nyt olemme ratkaisuhetkien ytimessä ja sinne vähän koittaa vilkaista nyt vasemmalle ja oikealle. Ja Stora Tunalla on nyt kyllä ote. Ja onko se vain niin, että se 7. voitto sieltä on sitten kuitenkin tulossa? Löytää tämän rastin suoraan. Tämä on viimeinen rasti täällä vaikeammalla alueella ja nyt tullaan, niin kuin nähtiin, niin tähän lentokenttäalueen kulmille ja kyllä ote on nyt Viktor Svenskillä. Taas kerran. On se huimaavaa, eihän sitä käy kieltäminen. Jollakin Svenskillä se ote on aina. Kyllä. Oikaisee vielä tuon viimeisen tiekulmankin tuolla ja ei näy Erik Langenau Breivikia näissä kuvissa. Tekeekö sitten vielä mahdollisesti tuolla virhettä tuohon edeltävälle rastille? Näin on, että tekee siihen vielä pienen koukun. Breivik ja avaa sitten mahdollisuuden vielä myöskin Mulelle ja kenties Heikkilällekin tuohon päästä kiinni. Siinä juuri norjalaissuunnistaja. Etenee muuten kuin kone tässä kuvassa. Breivikillä on semmoinen kärppämäinen askel, erittäin taloudellinen maastossa. Mutta ei auta, jos teet pienen koukun sinne just siihen ratkaisevaan paikkaan. Et tässä nyt Viktor Svensk on matkalla Jukola Viestin voittoon. Se olisi hänen toinen ankkurointi Mynämäellä 2022. Viktor Svensk oli Stora Tunen ankkurina ja hoiti silloin homman kotiin. Ja nyt tässä Breivikillä on vähän enemmän kiire, koska Mule tulee tässä. Ja enkä usko, että Heikkilä kovin kaukana takana on. Ei ole. Veikkaan, että heti tuossa juoksukameran perässä nyt alkaa Mulellakin tuo juoksu vääntää aika pahasti. Ja Heikkilä on siellä.
Ja kenellä on nyt sitten ruutia vielä tähän loppuun. Tässähän on ankkureilla nyt vielä vähän omaa twistiä, eli sieltä pitää löytää yksi rasti vielä ennen viimeistä. Uskon kyllä, että Tumppi nyt kääntää tässä muleen, nousee kolmanneksi ja siinä on vielä eessä Langedal Breivik, eikä ole mahdoton, että ohittaisi vielä hänet, mutta voitto kyllä karkaa nyt Helsingin suunnistajilta. Se oli tietysti se ykköstavoite tähän viestiin ja ei oikein varmaan mikään enää Sture Thunalta sitä ota pois. Siellä tulee kannustusta suomalaisilta, jotka ovat omalla osuudella ja nyt sitten pitää siitä osata taittaa vielä tuonne toisiksi viimeiselle. Ei kukaan uskaltanut ottaa takajoryhmästä omaa reitinvalintaa. Sitä vähän tuossa Tuomas Mattila ennakoi, että olisiko joku, joka tuo vihreän alueen yli olisi uskaltanut mennä, mutta ei ollut näin. Ja sitten tuolta tuttu rasti Vellojen viestin ankkuriosuudelta sieltä kumpareen päältä. Se on jo näkyvissä Viktor Svenskille ja oli kylmäpäinen suoritus. Tuossa loivassa ylämäessä tyhjälle tasaiselle alueelle Viktor Svensk pudotti muut kyydistä. Katsoo vähän sinne taaksepäin. Onko tilanne nyt se, että olen menossa kohti Jukolan viestin voittoa jälleen kerran? Ja onhan se hurja revanssi siihen nähden, mitä hänelle tapahtui kevään Tiiumilla viestissä. Täydellinen eksyminen ja epäonnistuminen. Ja onko Tuomas Heikkilä nyt noussut sinne jo toiseksi tuonne kumpareelle? Mielestäni juoksutyyli on Tumpin tyyliä. Ei se voitto siellä kaukana ole, mutta se on liian kaukana tänään. Ja onko Breivik lyöty? Sieltä löytyy vielä on kierrokset lyöty Tumpilta koneesta. Siinä ovat Arttu Syrjäläinen ja kumppanit kannustamassa vielä. Ja kyllä Tuomas Heikkilä kokosi loppuun vielä sellaiset voimat, että pystyy haastamaan kaikki muut paitsi Viktor Svenskin. Sinne ison kiven taakse vielä, samalla kun voittaja on jo loppuviitoituksella. Ja nyt hän varmistaa ja tietää sen tilanteen. 7. voitto peräkkäin tälle joukkueelle. Jälleen hieman eri järjestyksessä, mutta tuttuja nimiä. Ulle Kaalereen, Ville Johansson, Joakim Svensk, Jesper Svensk, Emil Svensk, Henrik Johannesson ja Viktor Svensk. Stura Thuna Burrengestä. Jälleen historiaa, 7. perättäinen voitto. Nyt se ei ollut ylivoimainen, se tuli mahtavan taistelun jälkeen. Vastustajat olivat huippuluokkaa. Pieneltä takamatkalta tämä mies lähti rohkeasti ajamaan takaa. Ankkuriosuudella tavoitti edellä menevät ja lopussa ratkaisi voiton. Stura Thuna, Jukolan viestin voittaja 2026. Mutta siellä taustalla. Lähellä, mutta kuitenkin kaukana. Tavoitteena totta kai Helsingin suunnistajille voitto niin kuin pitikin ja huikea ankkuriosuuden kamppailu tässä. Suunnistamalla se ratkesi, niin kuin oikeastaan suunnistuskilpailu kuuluu ratketakin. Ja totta kai Viktor Svensk oli tässä nyt sitten se herra ja Hidalgo. Valtava hieno kamppailu. Ja 11 sekuntia. Toki hieman Svensk tuossa lopussa tuuletteli, mutta silti 11 sekunnin päässä. Ja löi Tuomas Heikkilä vielä Erik Langedal Breivikin tuossa lopussa. Ja mahtavasti taisteli Ranskan mies Quentin Moulet, jonka minä leimasin tuossa jo alkuvaiheessa sellaiseksi, että ei tule pysymään näiden pohjoismaisten huippujen perässä, mutta mitä vielä? Alle minuutti myöskin IFK Göteborgilla Jukolan viestin voitosta ja kyllä on mies poikki. Ei löytynyt sitten enää sitä viimeistä vaihdetta ja iskua, kun Heikkilä irtosi tuossa kiitoradan päässä olevan rastin jälkeen, mutta mahtava suoritus. Otetaan tuo Helsingin suunnistajan joukkueen vielä kokonaisuudessaan. Arttu Syrjäläinen, Jussi Raasakka, Topi Syrjäläinen, Rasmus Töyrylä, Olli Ojanaho, Mäty Perään ja Tuomas Heikkilä. Kyllä tässä viimeinen parisen kilometriä tultiin kyllä aika kovasti. Et siinä oli koko ajan jokaisella kaikki pelissä ja pieni välimatkoin siinä. Ensin joutui taipumaan Langedal Breivik tuosta Viktor Svenskin vedosta ja sitten sieltä takaa Tuomas Heikkilä pystyi kuitenkin puristamaan näiden kahden muun joukkueen ohitse Helsingin suunnistajat hopealle, mikä on tietysti tämän nykyjoukkueen paras saavutus Jukolan viestissä ja huikea hieno
se voitto, se jäi vielä sitten tavoitteeksi tulevaisuuteen. Ja sitten perinteiden mukaisesti Jukolan Viestin Sanoma ja valmiina siellä hetken kuluttua juhlalavalla on voittaja-ankkuri Viktor Svensk. Redan i 100 år har det elektroniska ljudet och den digitala bilden burit över Finlands bygd. Nått varje pörte och stuga. Med berättelser om oss själva och världen omkring oss. På samma sätt som Jukkola-bröderna på sin tid. Tack vare läskunskapen lärde de sig att vidare förstå världens gång. Så har också vår nationella rundradioverksamhet vidgat vårt fönster. Förkovrat vår bildning samt skapat gemensamma upplevelser under ett helt sekel. Vi Jukkola-underare har åter en gång forcerat genom den dunkla sommarnatten. Nu över bergen i Årakangas och Pahavori. Denna gång bringar vi vårt budskap för att hedra rundradion. Vårdaren av vår gemensamma röst och vårt gemensamma minne. De sju bröderna av vår nationella författare Alexis Kivi. Tackar Juhani. Bra du har gjort det hela. Många dyrbara råd har du skänkt oss. Sannoliken. Du har med verkligt färdigt sinne och språk lett oss här i skogarnas mörker. Rundradion har varit en länk mellan ödemarken och världen som bringat över fjärran händelser närmare oss och förenat lyssnare kring gemensamma berättelser. Kotka, 14 juni 2026. Kiitos. Tästä Jukolan Sanomasta. Otamme vastaan tämän valtavan huomion osoituksen todella kiitollisena ja todella ylpeinä. Urheilu ja yhteiset jaetut kokemukset ovat Yleisradion tehtävän syvässä ytimessä. Ja juuri täällä Jukolassa teidän kanssanne me olemme saaneet toteuttaa tätä tehtävää ja elää näitä hetkiä, paitsi teidän niin myös kaikkien suomalaisten kanssa. Itse asiassa jo vuosikymmenten ajan. Tällä hetkellä maailma on valtavassa myllerryksessä ja meidän yhteistä jaettua todellisuutta haastetaan ja se on pirstaloitumassa. Juuri sen vuoksi tällaisina aikoina nämä jaetut yhteiset kokemukset ja luotettavan tiedon merkitys korostuvat. Ja me Yleisradiossa haluamme välittää luotettavaa tietoa ja rakentaa ymmärrystä toisistamme. Urheilun, yhdessä valvottujen öiden ja näiden Jukolan taianomaisten hetkien arvoa ja merkitystä suomalaiselle yhteiskunnalle tässä ajassa ei voi väheksyä. Muun muassa tällaiset hetket pitävät meidät yhdessä. 100-vuotias Yleisradio kiittää ja vastaanottaa tämän sanoman suurella ylpeydellä. Kiitos. Ja lämpimät onnittelut vielä voittajille. Stort grattis. Kiitos. Näin tuo Jukolan Viestin Sanoma, se osoitettiin Yleisradiolle ja siinä
vastaanottajana Kristiina Kekäläinen ja siellä Kaukametsäläisten puheenjohtaja Petri Paukkunen sekä kilpailujohtaja Ari Kukkonen myöskin onnittelemassa voittajajoukkuetta, kun sitten Ikallisten nouseva voima tänään 5. sijalle ja uskoisin, että he ovat hyvinkin tyytyväisiä. Numero 14 kertoo viime vuoden sijoituksen ja aivan ei päästy siihen Kauhavan tulokseen, mutta tämä on kuitenkin todella upea saavutus myöskin Ikallisten nousevalle voimalle. Savolainen teki alkuvaiheessa hetken aikaa yhdessä töitä Akseli Ruoholan kanssa, mutta karkasi varsin varhaisessa vaiheessa ja nyt toi sitten joukkueensa aika selvästikin ja hyvällä osuusajalla maaliin tämän vuoden Jukolassa sijalle 5. Ja tuossa joukkueessahan suunnistivat Juho Ylinen, Mikko Knuuttila, Mikko Sireen, Olli-Markus Taivainen, Joona Huila, Tuomas Kotro sekä Eetu Savolainen. Joo, kyllä siellä varmaan aika lailla tämän Nouskin joukkueen maksimitasolla tänään liikuttiin, eli 5. sija on kyllä heille aivan loistava Jukolan viestissä. Ja sitten menemme kuulemaan tämän vuoden voittajien haastattelu. Viktor says grattis, men det är otroligt. 7:e vinsten i rad. Hur är det möjligt? Ja, jag vet inte. Det är helt sjukt. Det är sju gånger i rad nu och vi har gjort det så jäkla bra alla år liksom och så ja, det är helt roligt. Jag kan inte förstå det sju gånger liksom. Det är Jukkolas siffra liksom, så det är ja. Kanske i Tiomila, du gjorde inte ditt bästa, men nu du gjorde ditt bästa, kan man säga så? Ja, precis, det kan man ju säga. Det är ju, Tiomila var ju kanske den sämsta prestationen jag gjort i stafett i Tuna, så att, och det här var kanske en av de bättre då. Så att det fick jag revansch för den då. Så det är sjukt skönt. Berätta lite om alla andra killarna, hurdan laget har ni? Nej, men det är otroligt hur säkert det känns i laget liksom. Man går och lägger sig igår kväll liksom och sover hur skönt som helst och vaknar upp och man är liksom knappt nervös för att man vet att som jag gör ett sånt jäkla jobb på natten och ja, det är otroligt liksom. De har krigat hela natten här i regn och blött och så liksom. Man själv har ju varit här på lyxsemester, det är ingen regn alls. Okej, och hur ska ni fira den här? Ja, nu blir det någon ordentlig firing på det här tror jag. Det är som sagt 7 i rad, det är Jukkolas siffra. Nu är vi nöjda. Nu är det klart. Nej då. Men ja. Okej, lite. Usch. Kalevan Rasti tekee virhettä tuonne Rastille 24, oli aika turvallisestikin 7. mutta tämän virheen seurauksena Tampereen Pyrintö ohittaa Kalevan Rastin. Tässä on useiden minuuttien virhe kyseessä Miika Kirmulalla ja ei kyllä pitkään aikaa varmaan tunnista Olin paikkaansa siinä. Ja Kalevan Rasti nyt siis 8. noin minuutin päässä Pyrinnöstä, että ehkä nämä sijat suurin piirtein varmastikin säilyy sitten loppuun asti. Mutta Kirmulalla muuten ihan hyvä suoritus oli meneillään, mutta tuossa oli kyllä aika karkea virhe häneltä. Ja tuossa Viktor Svensk oli totta kai äärimmäisen tyytyväinen omaan suorituksensa, piti sitä kyllä varmaan ehkä parhaana Stora Tunan paidassa, kun sitten taas tämä Tiumilan juoksu, jossa hänellä tuli isoja virheitä, niin oli ehkä se huonoin, että aika iso kontrasti tässä 1,5 kuukauden sisään, että nyt tuli ihan huikea veto ja oli totta kai, ei oikein osannut edes sanoin kuvailla, miltä se tuntuu ottaa 7. voitto Jukolan viestissä ja lupasi, että nyt tulee kyllä kovat juhlat tähän päälle. Ja aivan uskomaton tiimihän se on tämä Stora Tunan joukko, ei sitä käy kiistäminen, kun samalla sieltä loppusuoralle kaartuu MS Parma Akseli Ruoholle ja siellä joukkue on vastaanottamassa ja 6. sija myöskin Parmalle. Parannusta viime vuotiseen ja ei sitä historiasta taida juuri parempia sijoituksia äkkiseltään myöskään löytyä. Eero Heinonen, Tuukka Mäkinen, Arto Talvinen, Niklas Ekström, Joonas Hubacek, Jyrgen Joonas ja Akseli Ruohola tänään tuo MS Parman joukkue. Eroa kärkeen tulee sitten lopulta yli 11,5 minuuttia.
Helsingin suunnistajat sittenkin sitten kakkosia. Olipa muuten niin jännittävä tämä ankkuriosuus. Kysytään sen vaikka Topilta. Jännititkö sinä? No kyllä jännitin. Tilanne vaihteli niin paljon koko ajan. Aina tuli uutta toivoa, kädessä pummattiin ja sitten oltiin lähempänä ja sitten taas tapahtui jotain. Et ei siinä niinku ihan loppuun asti toivottiin. Ja kakkosia tietenkin tosi lähellä voittoa, mutta kyllä sekin oli tosi hieno taistelu ja joukkuesuorituksena niin ihan tosi hyvä. No Tuomas Heikkilä, miten sinä koit tämän kaiken siellä ankkuriosuudella? No, oli siinä kyllä yllättäviä tilanteita tuossa lopussa, että se yksi pirun paha hajontarasti, missä leviteltiin karttaa alkuun ja sitten miettii, että tähänkö tämä nyt kaatui ihan lopullisesti, mutta oli se sitten yllätys, että tuossa lopussa tuli se Breivikin selkä vielä vastaan ja mietin, että missä sitten on vielä Stura Thuna, mutta ei siinä sitten vaan kaikki peliin ja ehkä tuon virheen jälkeen kuitenkin tää tuntuu ihan positiiviselta vielä tää kakkosiakin. No, Mathieu Perrin toi viestin, pääsi sut ankkuriosuudella sille noin vajaa 2 minuuttia ero kärjessä. Ja mä näin, kun te vähän hymyilittekin toisille, sullakin oli hymy, kun sä näit, että miten hyvistä asemista pääset. Mutta mitä ajattelit siinä vaiheessa, kun muut sai kiinni? No ei siinä hirveästi niinku päässä liikkunut, että mietin, että siihen vaan liimaudutaan kiinni ja luotiin, että se oma loppu kyllä tulee ainakin olemaan vahva. Et yritin vaan siitä taloudellisesti tulla mukaan ja pysyä kartalla, mutta sitten siellä se yksi sairaus, että siinä jätkät just tunteet laittoi ihan uuden vaihteen silmään ja sitten itse vaan nukahti, mutta joo, kyllä siinä niinku muuten kyllä meni reissu suunnitelmien mukaan sitten. No te olette nyt näyttäneet joukkueena, että te vuodesta toiseen olette kärkikahinoissa kyllä mukana. Ja niinkö Tuomas, että tämä kakkosia kelpaa? No ei se ehkä ihan sitä ollut kuitenkaan, että mitä haettiin, mutta se on taas niinku paras sijoitus meille, että yksi steppi eteenpäin, että meillä on tässä vielä varmasti hyviä vuosia edessä ja uskotaan, että se voittokin tulee vielä joku kerta. Hyvä, kiitos. Yes, kiitos. Näin on Kotka-Jukolan parhaat joukkueet ratkottu hienojen dramaattistenkin vaiheiden jälkeen. Stura Thunan voitto 7. peräkkäin ja se tarkoittaa myös sitä, että tuo Jukolan Viestin kiertopalkinto Havun oksa Rauhan viiri. Siihen tuli nyt 5. perättäinen täysi pistepotti. Sehän sitten katkeaa vuoden 2028 jälkeen. Maalissa. Tietääköhän Kirmula, että Shalupski leimasi tuossa 14 sekuntia ennen? Ei varmaan, koska niin. Vilkuilee aika rauhallisesti vasemmalle ja oikealle. Niin, tässä menee nyt Jakub Shalupski ja Pyrito on tällä hetkellä menossa kohti 7. sijaa. Mutta katsotaan rauhassa vieläkö sieltä löytyy jostakin uusi vaihde sitten Miika Kirmulalle. Ei tässä kukaan koita mitään omaa ratkaisua näköjään. Pyrito on nyt lähestymässä tuota toisiksi viimeistä rastia. Nuori tsekki-ankkuri, jolla vastassa on sitten Miika Kirmula, arvokisamitalisti, joka viime vuonna ratkaisi tuon MM-viestin pronssin Suomelle Kuopiossa. Ei, kyllä se taitaa Shalupskin heiniä olla tuo 7, että aika rauhallisesti tässä Kirmula tulee, ettei vaikuta ainakaan siltä, että olisi mitään. Taisi siinä vähän päätäänkin pyöräytellä juoksukameralle. Onhan se pettymys tietysti varmasti tuo oma suoritus, mutta myöskin tietysti se, että ei sitten päässyt taistelemaan siitä voitosta tai oikeasti korkeammista sijoituksista. Vielä hyökkää sieltä tuo pusikon läpi ja koittaa löytää sieltä oikeat crossiväylät sitten tälle kumpareille, johon kohta
lähestyy sieltä Jakub Zalupski ja Tampereen Pyrintö. Kyllähän tämä Pyrinnöllekin on hyvä suoritus. Se on hyvä suoritus ja jatkaa Pyrinnön hyvien Jukola-suoritusten sarjaa. Ei ihan pystynyt haastamaan tuota kärkeä ja vaikeatahan se olisi ollutkin, kun siellä kärkinelikko tuli 45 sekunnin sisällä maaliin ja Pyrinnön ero sinne on kuitenkin 17 minuuttia, että aika merkittäväkin joukkuesuorituksen parannus ja liekö edes tällä miehistöllä mahdollista. Se tässä todettakoon. Voivat varmasti olla ihan tyytyväisiä tämmöiseen suhteellisen tasapainoiseen joukkuesuoritukseen. Tuossa perässä ehkä Kalevan Rasti enemmän on pettynyt, että varsinkin sen Tiiumilla voiton jälkeen. Et Jukolassahan tämä on viime vuosilta oikeastaan aika tämmöistä perussijaa Kalevan Rastille ja jopa ehkä vähän parempaa. Viime vuonna oli 11, nyt tänä vuonna sitten 8. Mutta ei tässä nyt varmaan hirveästi kyllä hurraa-huutoja tule, eikä Miika Kirmolakaan kovin tyytyväinen tähän oman suorituksensa. Ei varmasti, kyllä se virhe, joka nähtiin tuossa, se oli kyllä valtavan suuri. Se turvi tämä mies, eli Jakub Zalupski sitten pujahti edelle ja tuo Tampereen Pyrinnön nyt 7. maaliin. Se on 1 pykälä alaspäin tuosta viimevuotisesta, mutta muistetaan, että muun muassa Mikko Eerola ei terveysmurheiden takia ollut tänä vuonna joukkueessa ja sitten vastuuta jaettiin vähän uusille miehille ja Zalupskikin sai nyt sitten ankkuriosuuden kokemuksen joukkueessa. Siis Antti Saikko, Anton Kuukka, Severi Kymäläinen, Otto Simosas, Elias Kuukka, Fabian Ebersold ja Jakub Zalupski. Ja sitten tämä Kalevan Rastin joukkue, joka kynsi kyllä tuolla yöllä aika syvällä. Toisella ja kolmannella osuudella ei ollut ne parhaimmat hetket. Siellä tuli kirjaimellisesti sitten kun vettä satoi, niin sitä tuli tupaan saakka. Ja Kalevan Rasti siis Ville Pasanen, Lauri Nenonen, Daniel Polehovski, Santeri Silvenonen, Santeri Kirjavainen, Tomas Krivda, Miika Kirmula on tämä joukkue. 19 minuuttia ja 18 sekuntia on ero kärkeen Kirmulalla ja vähän siinä askeleessa on semmoista, että onko ottanut vähän kipeää jonnekin. Miikahan oli myöskin viikko sitten siellä Sloveniassa polkujuoksu EM-kisoissa tässä ylämäkikilpailussa mukana. Numero 42 viime vuodesta reipas Petraus, kun silloin matka jäi kesken, eli UK Linné Uppsalasta. Suoriutuu tänään varsin hyvin David Baumberger, Milos Nikodim, Cornelius Krissat Löfvad, Alvin Riedefeld, Reto Ecken, Luka Base ja nyt Oskar Hagström ankkurina. Eroa tulee 20 minuuttia ja 1 sekunti voittajajoukkue Stora Thuna. Ja tässä nähdään sitten vielä loppuotatusta ja kyllä siellä nyt KV:n sijoitus on valahtamassa. Kivikas koittaa vähän omaa ratkaisua tuohon. Gustav Bergman on tullut hyvin vahvasti tässä. Jälleen on hiipinyt Gustav Bergman tuolta. Taitaa olla osuuden nopeita vauhtia tähän mennessä, kun katselee vähän väliaikoja tuonne taaksepäin. Ravinen ei ole nyt kuviin mahtunut tällä osulla juurikaan, mutta vielä taistellaan sijoituksesta. Se viimeinen 10 parhaan joukkoon olisi vielä mahdollinen. Ja Uldi Supitis tekee nyt varmasti kaikkeensa, ettei Bergman pääsisi edelle, tulee pidemmälle tuota tietä ja nyt siellä näkyy tuo kumpare ja sinne pitäisi sitten pystyä vielä jaksamaan. Samalla kun tässä viestin lopputulokset 9 parhaan osalta. Stora Thuna voittaja 7. kerran peräkkäin. Helsingin suunnistajat hienosti kakkoseksi ja tosiaan tämän sukupolven paras sijoitus ja kolmossija sitten tänään menee norjalaisjoukkueen Nydalens SK:lle ja näin on. Tämä viesti pikkuhiljaa päätöksessään ja lähdetään vielä sitten studion kautta eteenpäin. Tiukkaa loppukiritaistelua, sitä toivottiin tämän yön päätteeksi ja sellainen me, Aleksi, sitten kuitenkin saatiin. Siinä mielessä oli hyvä kisa. Todellakin. Mielestäni oli aivan äärimmäisen jännittävä ja huikea kisa loppuun asti ja toi ankkuriosuus, niin en muista milloin ehkä viimeksi ollut noin jännittävä.
kamppailu. Varsinkin kun miettii, että Helsingin suunnistajalta niin kuin oli se hyvä sauma ottaa se voitto siinä, niin vielä niin kuin se jäi siitä ottamatta, mutta jälleen kerran Stura Tunalta uskomaton suoritus ja 7. voitto putkeen, niin kyllä mä lähettäisin jonkun kärpäsen sinne Stura Tuna seuramajalle katsoa, että mitä hän ne tekee siellä oikein, että on tossa jotain maagista. Joo, voisi ehkä kuvailla tätä nykyään, tätä Jukolan viestiä, että se on semmoinen tapahtuma, että reilut 1800 joukkuetta rämpii vesisateessa, synkässä metsässä 8 tuntia läpi yön ja lopuksi Stura Tuna voittaa. Aika tylsää. Niin, kyllä. Mullakin on yksi semmoinen kaveri, joka aloitti suunnistuksen seuraamisen aikanaan, kun Stura Tuna voitti ensimmäisen kerran Jukolan viestiin. Ja hänestä on tullut tosi intensiivinen suunnistuksen seuraaja ja vieläkin Stura Tuna voittaa vaan. Oh no. No ehkä siihen tulee sitten muutos ensi vuonna. Joo, kaiken kaikkiaan, mitä sinun mielestäsi jää mieleen Kotka-Jukolasta? No, haluan nostaa kyllä ton Helsingin suunnistajien joukkuesuorituksen. Siellä vahvoja suorituksia nuorella joukkueella, Jussi Raasakka ja Rasmus Töyrylä. Niin tosta on kyllä hieno jatkaa joukkueena eteenpäin heillä, että kuten Tuomaskin tuossa haastattelussa sanoi, että on sitä niin kuin nälkää tulevaisuuden potentiaalia, niin sitä varmasti on mistä ammentaa myöskin sitten tulevaisuudelle, että siitä on hyvä jatkaa ja no siellä Ikallisten nouseva voima, MS Parma, hienot suoritukset myöskin, vaikkei nyt ihan niin kuin top 3, mutta heille niin kuin todella hyvät laadukkaat suoritukset. Ja sitten kun mietitään sekä Venloissa että Jukolassa samat voittajat kuin viime vuonna, mutta molemmissa siis tosi äärettömän kova kilpailu palkintosijoista. Se oli positiivista. Kyllä, ja toi maasto oli haastava ja varmasti se näkyykin sitten tuossa, että kuinka tiukkaa kamppailua noista sijoista sitten tuli, että oli vaikea ehkä päästä irti peitteisyys ja toi niin kuin maastohaasteet toisen lisäelementin urheilijoille, niin hieno yö. Ja vuorokausi, kun miettii Venlojen viestin myös. Ja jos tutkin oikein Ilmatieteen laitoksen sääkarttoja, niin kaikkein sateisin paikkakunta lauantaina on ollut nimenomaan Kotka. Eli helpolla ei päästy tälläkään kertaa ja ei ehkä sellaiset tuuritkaan ollut ihan järjestäjillä kohdillaan. Vuoden päästä Vuokatti-Jukola edessä. Se on sitten taas jotain ihan muuta Kainuun mettissä. Uskoisin siellä, että siellä on varmasti mäkeä tarjolla ja raskasta maastopohjaa ja hienoa maastoa myöskin, että kun pääsee sinne Vuokatin maastoihin, niin ne on kyllä upeita maastoja ja suunnistushaastetta on kyllä varmasti kuntoilijan, mutta myös huipuille tarjolla. Ja silloin me toivotaan sitten, että suomalaisjoukkue vihdoinkin onnistuu rikkoa ton Stura Tunan menon. Ehdottomasti. Kiitos Aleksi sinulle näistä kommenteista ja kiitos myös teille kaikille katsojille, että olette jaksaneet yhdessä valvoa meidän kanssamme ja viettää tätä juoksujuhlaa tällä kertaa siis Kotkassa.